Me suunnistajat olemme siitä erikoista ihmisrotua, että juhannus tulee meille 2 kertaa vuodessa noin viikon välein. Eli Jukolassa ollaan ja Aleksis Kiven kantoisa aho on tällä kertaa rakennettu tänne Kymijokivarteen. Olemme 30-vuotiaassa Anjalankosken kunnassa sen Sippolan taajamassa järjestäjäseura Sippurasti. Ja Pekka, joko sinulle on selvinnyt, mitä tämä sippu tarkoittaa, mikä täällä joka puolella esiintyy? Sippu taitaa olla sellainen juoma-astia, joka tuohesta tehdään. Näin olen kuullut. En ole asiasta ihan varma. Eli riippuu siitä, missä päin Suomea tätä lähetystä katsot, niin lippi, lippo, lappo saattaa olla tutumpi nimitys tälle esineelle. Ja paikkakunnan nimi oli ilmeisesti tarinan mukaan tarkoitus myös olla Sippula, mutta ruotsinkielinen kirkkoherra kuuli sen väärin ja kirjasi sen muotoon Sippola ja jäi näin elämään. Kello on noin 15 vaille 11, eli tasan 11. Paukku pamahtaa ja yli 1300 joukkuetta pääsee matkaan. Ja meillä on tässä, Pekka, hyvin aikaa käydä läpi sitä, mitä yön aikana tuleman pitää. Olet ollut monessa roolissa Jukolassa, juossut kärkiletkoissa viime vuosina myös tuolla hieman taaempana ja olet toiminut koko kilpailun järjestäjänä. Jukola on huippusuunnistusta, se on kuntosuunnistusta, se on viestisuunnistusta ja päiväsuunnistusta, yösuunnistusta, muun muassa kaikkea tätä, mutta mitä muuta vielä? No Jukola on varmasti sitä kaikkea, mitä suunnistus parhaimmillaan voi antaa. Kesäyö, ehkä siinä se upea mauste vielä sitten tämän suunnistuksen lisäksi on se, joka viehättää. Ja todellakin tämä ainutlaatuinen tilaisuus, jossa maailman huiput juoksevat yhdessä kuntoilijoiden kanssa samoja rastivälejä, niin luo tietysti aivan erikoisen puitteen tähän tapahtumaan. Ja meillä on tuolla kilpailukeskusalueella myös toimittajia tekemässä haastatteluja pitkin yötä ja seuraavan niistä tekee Lalle Bruveri. Tänne sitten Jyrki Saarivaara ja Kari Arponen. Ja tässä vaiheessa tietenkin, kun kaikki vielä on auki, täytyy aloittaa kysymällä, että top 3 tähän kilpailuun. Mitä sanoo Jyrki? Halden, Christian Sand ja Kaleva Rasti. Ja mitä sanoo Haldenin mies? Meinasin sanoa ihan sama, mutta ei voi ihan jykäpeesaten. Sanotaan Turun Metsänkävijät 3. Selvä. Siinä oli arvaukset ja veikkaukset tähän hätään, mutta kuitenkin sitten Paikosken Terä on ollut se seura, mistä aika paljon on puhuttu tässä kevään aikana. Minkälaisin panoksin tähän kilpailuun? No kyllä meillä porukka on hyvin reenannut ja valmistautunut täysille kilpailuun. Tietysti tämä Pasin poisjäänti, niin meiltä yhden syömähampaan pois. Että kyllä jokaisen joukkueeseen sattuu, jos mies, joka on 3 kertaa juossut Jukolan nopeamman osuusa ja otetaan pois. Ja on siellä yksi toiseksi nopeinkin aika. Että se on tietenkin vähän tekee jännitystä meille lisää, mutta mikäs teet, näillä mennään mitä on. Ja Pasin tilanne on mikä? Pasin selkä on semmoisessa kunnossa, että ei pysty kunnolla kävelemään. Mutta vielähän on aikaa 3 viikkoa MM-katsastuksia, että todennäköisesti on Japanin koneessa kuitenkin. Ja tähän kilpailuun kuitenkin satsaus on ollut ihan semmoinen kunnon satsaus. Kyllä, tämä on yksi niistä kilpailuista, joissa Terä haluaa menestyä ja sitä varten niin yritetty tehdä kaikki mahdollisimman hyvin. Ja kyllä nyt kieltämättä hyvältä näyttää ja meillä on ehkä pikkusen yllätyksellinen juoksujärjestys monelle seuralle, mutta meidän mielestä se oli kyllä niin kuin ihan itsestäänselvä ja luonnollinen ja päätetty jo noin kuukausi sitten. Ja lähdit itse myöskin tähän avausosuudelle. Millä mielin? No kyllähän jos noita meidän muita miehiä vähän jännittää, niin mua kyllä pelottaa, että se on yli 13 kilometriä ja tulee tuo yökin saattaa pimentyä, että mulla täytyy olla hyvä lamppukin. Mutta ei se mitään. Siellä on tullut ennenkin kokeiltua ja mukavahan siellä porukassa on mennä. Että lähtönumero on iso ja alussa on paljon kavereita, että toivottavasti lopussa on vähän vähemmän. Sen mä kyllä takaan, että jos verrataan esimerkiksi Haldenin aloittajia, niin varmasti nostaa enemmän sijoja kuin Pekka Itävuo, joka lähtee numerolla 2. No näin, tässä tuli sitten haastetta kerrakseen. Halden tietenkin kerran jälleen, kiitoksia ja hyvää matkaa. Niin, Halden jälleen tietenkin kerran yhtenä ykkösehdokkaana. Mitä joukkueen sisällä puuhataan ja on puuhattu? Joo, valmistelu tietysti Jukolan ei tarvitse hirveästi miettiä, niin se on meille yksi pääkilpailuja.
Viimeisen kuukauden tiiumilasta on tietysti vähän siihen keskitytty. Toki M-valmistelut ja nyt on parhailla miehillä myös menossa, että ne vie tietysti ehkä parasta terää, mutta viesti on tärkeä meille ja me tultiin tänne Suomeen torstaina pääosajoukosta. Ja me ollaan koitettu luoda sellaista henkeä ja nälkää tähän, eli nythän viimeiset 2 viestiä, viime vuoden Jukola ja tämän vuoden tiiumilla, niin siellä on ollut 2 ja hävittiin loppukirissä, että se tietysti syö vähän meitä ja nyt halutaan ehkä näyttää, missä Halden on ja että pystytään myös ehkä voittamaan. Ja Jarkko Huovila kakkososuudella, onko niin, että haluatte karata silloin jo? No tietysti se olisi kivaa, mutta se, että mä luulen, että toisilla on kanssa jotain sanomista siihen, mutta jos minulta kysyt, niin mielellään jo ykkösosuudella. Okei, kiitoksia paljon. Kiitos. Ja komea karttarivistö odottaa aloittajia ja noin 10 minuutin kuluttua alkaa tapahtua. Ja nyt siellä kotikatsomoissa voi ottaa ne vahakantiset vihot eteen. Tässä on nimittäin yön lukujärjestys. 7 osuutta, kuten oli veljeksiä Jukolan veljeskunnassa 7 kappaletta. Ja aloitetaan heti 3 varsin miehekkäällä osuudella. 13,2-13,3 kilometriä on avausosuuden miehillä taivalta taitettavana. Sitten 11,2 kilometriä ja sitten tuo kuuluisa pitkä yö, todellinen kuningasosuus, jonne jokainen joukkue on laittanut sitten lunkuvia miehiä. 4. ja 5. osuus hieman lyhyempiä, mutta perinteisesti ne ovat olleet taidollisesti hyvin vaativia osuuksia. Sitten taas 6. osuus, ikään kuin tuommoinen nousuosuus kohti tuota ratkaisuosuutta. Eli ankkurit juoksevat aamulla 15 kilometriä. Yhteensä kisalla mittaa 78,8 kilometriä ja ratamestari Marko Uotila on laskenut, että tuo veisi aikaa 7 tuntia 32 minuuttia. Niin Pekka, meillä on juoksujärjestykset ollut muutaman tunnin käytössä. Niihin on tullut vielä lääkärin todistuksien kautta viime hetken muutoksia, mutta nekin pitäisi olla nyt tiedossa. Tässä olisi ehkä nyt hyvä ruveta purkamaan ensimmäisen osuuden aikana suosikkeja lävitse ja minun papereistani löytyy 3 joukkuetta muita suuremmilla kirjaimilla. Ensiksi Kristiansand UK. Mitä sanot joukkueesta? No Kristiansand ilman muuta ykkössuosikki johtuen siitä, että joukkueessa on 5 Norjan maajoukkuemiestä. Ehkä pieni kysymysmerkki on siinä, että nämä huiput keskittyvät pääosin henkilökohtaisiin kilpailuihin ja miten sitten syttyvät tänä yönä, niin jää nähtäväksi, mutta ykkössuosikki. Kristiansandin kalustosta kertoo jotakin se, että peräti 5 miestä mahtui Norjan PM-joukkueeseen ja esimerkiksi viikon takaisen Norjan pitkän matkan pronssimies Ivar Haugen ei mahdu tänään kokoonpanossa. Joo, se kertoo paljon ja sitten vielä voisi sellaisen havainnon tehdä, että alkuun monikin huippujoukkue satsaa. Muun muassa Kristiansand UK juoksuttaa jo 3. osuudella Anders Nordberg, joka on uunituore Pohjoismaiden mestari. Eli 3 ensimmäistä osuutta näyttävät varmasti suunnan, että mihin tässä lähdetään. Niin, siinä on ensimmäisen osuuden seurantaa. 2 radiorastia ja TV-kuvaa saamme 4 kohtaa. Tosiaankin Nordberg tällä hetkellä ehkä maailman kovin suunnistaja laitettu jo 3. osuudelle. Eikö Holger Hot Johansenilla ja Jörgen Rostrupilla pysy lampu päässä? No joo, mutta Kristiansandilla on varaamista valita ja varmaan se panostus tuon alkupäähän merkitsee sitä, että halutaan karkumatkalle, mutta pitää huomata, että muun muassa Haldenilla Jarkko Huovila juoksee toista osuutta jo Øystein Kristiansen Norjan maajoukkuemies 3. osuudelle, eli myös muilla huippujoukkueilla on todella kovia nimiä heti alkupäässä. Kristiansandilla on ehkä ollut aavistus siitä, että Haldenin taktiikka, heillä on ollut määrätynlainen ankkuriongelma viime vuosina. Taktiikkana monesti ollut pyrkiä karkuun ja ehkä tällä tavalla tehdään vastaisku jo pitkällä yöllä. Kyllä näin varmasti ja muista joukkueista, jos suomalaisia ajatellaan, niin ilman muuta pidetään peukkuja Vehkalahden Veikoille. Nuori nälkäinen joukkue lähes kotimaastoissaan
Ja sitten tietysti mielenkiintoinen joukkue tulee olemaan varmasti Turun Metsänkävijät, joka oikeastaan ensimmäistä kertaa kuuluu ihan kärkisuosikkeihin ja kiva nähdä, että miten pojat paineet kestävät. Suomalaisjoukkueella on hieman ollut uutuuria tässä kisan alla. Kuten äsken kävi ilmi, Pasi Ikonen ei juokse tänään Vaajakosken terän väreissä. Samuli Launiainen on myös keuhkosairaana poissa Kalevan Rastin paidasta. Petri Noponen, Deltan luotettava pitkän yön mies, taittoi nilkkansa Forssan kännykkäkisoissa ja Tampereen Pyrinnön Vladimir Lutshan on tänään siskonsa häissä. Ehdimme käydä metsässä kuuntelemassa Antero Viherkentän mietteitä. Ja näin täällä metsässä ei vielä kovin paljon ole tapahtunut, mutta sen sijaan kuulee, kuinka hyypiöt huutelevat tuolla jossakin puurunkojen takana. Ollaan täällä siitä huolimatta noin suhteellisen hiljaa, koska koko luonto on vielä vaipunut tällaiseen hiljaiseen oloon, että katsotaan nyt sitten, koska tuo luonto virkistyy niin, että oikein täysillä päästään leikkiin mukaan. Mutta ei siinä auta. Täällä seurataan, katsotaan tilannetta ja edetään sen mukaisesti. Olemme semmoisella paikalla, missä meidän näkyvyytemme on sitten aika hyvä, kun noita kilpailijoita alkaa tulla. Ja me tietysti toivomme, että kun kerran hyvä näkyvyys on, niin silloin saadaan sitten viedyksi läpi kaikki ne suunnitelmat, mitä me olemme täällä hioneet Jyrki Uotilan kanssa. Ja kyllä minä uskon, että tästä eteenpäin päästään hyvillä mielillä. Ja nyt jatko sinne. No niin, tänään kisas menemme vielä mainoksiin ennen lähtöä. Tervetuloa Jukolaan. Lähtöön aikaa enää pari minuuttia ja siinä näkyy kanuuna, jolla tuo lähtölaukaus ammutaan ja hetken kuluttua sitten maa ja taivas täräjää, kun yli 1300 joukkuetta matkaan lähtee. Jälleen tänä vuonna on tehty uusi osanottajaennätys. Se tehtiin jo myös Venlojen viestissä. Kaikkiaan yli 13 000 suunnistajaa tänään täällä. Ylivoimainen ennätys on tehty myös osanottavissa maissa, eli 26 maata on mukana tänä vuonna ja osittain sitä selittää se, että viime viikolla Lappeenrannassa järjestettiin sotilassuunnistuksen maailmanmestaruuskilpailut ja monet tällaiset joukkueet ovat myös mukana. Eli kauimmaisia vieraita on muun muassa Brasiliasta, USAsta, Turkista, Ukrainasta, Irlannista, Espanjasta, Bulgariasta, Kroatiasta, Italiasta. Australia ja Uusi-Seelanti puuttuvat joukkueina, mutta niistäkin lukuisia yksittäisiä suunnistajia mukana. Kaikkiaan ulkomaisten kilpailijoiden osuus on noin 20% osanottajista. Siinä lähtiöiden rivistöä. Numerolappu kertoo sen, mikä on ollut joukkueen sijoitus viime vuonna. Ja jos katsomme joukkueita tuolta 10 parhaan joukosta, niin joukkue numero 10, Turun Metsänkävijät, Toni Louhisola. Tampereen Pyrintö, Elmeri Vähänen. UK Orion, Janis Sportsic. Södertälje Nykvar, kova aloittaja Niklas Joonasson. Malung, Rob Walter. Vehkalahti, Jonne Lehto. Christian Sand, Arild Numeland. Marko Loukkalahti Delta, Halden, Pekka Itävuo ja Kalevan Rasti, Harri Romppanen. Ja näin lähtölaukaus palaa ja mainitaan heti, korjataan, Vehkalahti teki viime hetkellä joukkueen muutoksen, eli siellä on aloittajana Jarkko Liuha ja samoin Södertälje on näköjään muuttanut aloittajaa. Siellä ei ollut Niklas Joonasson, vaan hän on ankkurina tänään ja Isak Bergman on tuo aloittaja. Aleksis Kiven sävelissä siis mennään ja se on kiehtovana viitekehyksenä tälle Aleksis Kiven 7 veljestä tälle kilpailulle. Kansainvälisen tason tajunnan räjähdys, joka meille suomalaisille ensiksi koulussa luetetaan pakolla, seuraavan kerran jo vapaaehtoisesti ja lopuksi halusta. Pekka, Aleksis Kiven
luomiskausi kesti vain noin 10 vuotta ja itse asiassa Aleksis Kivi ei koskaan saanut itse tietää, että seitsemän velistä menestyy. Hän ei nähnyt sitä edes kirjana, vaan ainoastaan 4 vihkosena ja joutui sitten 36-vuotiaana mielisairaalaan. Mitäpä luulisit kansalliskirjailijan mielessä liikkuvan, jos nyt näkisi tämän hänen teoksensa mukaan nimetyn metsään rakennetun kaupungin ja 1350 miestä säntäävän maasta? No uskon, että Aleksis olisi kovinkin ylpeä saavutuksestaan nähdessään, mitä on saanut aikaan. Ja tokihan metsässä juokseminen kuului veljesten tapoihin. Eli varmasti Aleksis kokisi, että täällä toteutetaan juuri niitä ajatuksia, joita hän näihin vihkosiin on kirjannut. Ja kuka ties, vaikka Aleksilla olisi ollut tällaisia ajatuksia, että mahdollisesti jotain tämmöistä voi joskus syntyä. Hän oli kuitenkin nero aikanaan ja vasta sitten myöhemmin tosiaan tunnustettu kirjailija. Ja todellakin, niin kuin sanoit, niin tämä ainutlaatuisuus Jukolassa kumpuaa nimenomaan tästä Aleksis Kiven maailmasta ja siitä historiasta. Ja se on yksi sellainen kantava voima, joka tätä Jukolaa vie vuodesta toiseen eteenpäin. Sama laki kaikille. Siinä oli Aleksis Kiven kaunis ajatus ja näyttää olevan voimassa tänäkin päivänä. Huippusuunnistajat ja kuntoilijat sulassa, sovussa säntäsivät siinä samoille radoille ja oikeastaan kaikki kynnelle kykenevät paikalla olijat haluavat varmasti tämän lähtöhetken nähdä ja nyt ehkä siirrytään teltoille lepäämään ja odottamaan tuota omaa osuutta. Sää on suosinut, muutama uhkaava sadepisara on tullut, aivan lähialueellakin on tullut vettä, mutta kilpailukeskus on kierretty hyvin ja menemme käymään eräällä tällaisella harrastajajoukkueen teltalla. No niin, täällä ollaan leirintäalueella ja täällä Rastilukon kolmosjoukkueen parissa ja täällä on Pekka Nurmi, Seppo Kuusisto mun vieressä istumassa ja herrat onkin aika monetta kertaa jo mukana leikissä. Taitaa olla siinä 45 paikkeilla ja kertaa oltu vielä valvojana kisassa sitä. Ja sieltä löytyy samat lukemat? Ehkä yksi enemmän. Mikäs tänne sitten ajaa vuosi toisensa jälkeen? Mikä täällä niin kiinnostaa? No suunnistus on semmoinen, että kun sen kerran tanoi kärpäisen saa, niin ei sit pääse millään irti. Ja Jukola on tietysti tässä on oma tunnelman, tapaa niitä vanhoja tuttuja. Kuinka monta vuotta täällä vielä sitten pyöritään mukana? Saas nähdä. Toivottavasti mahdollisimman monta. Mä lopetin tämän jo 5-6 vuotta sitten ja nyt mä oon liian vanha, että en mä enää. Jätin 2 väliä, mutta innostuin uudestaan. No niin, se on hyvä, että innostus löytyi vielä. Mitkä on tämän vuoden tavoitteet? Onko semmoinen joku huipputavoite vielä edessä vai mennäänkö vähän harrastuspohjalla? Ei meillä mitään tavoitteita. Meidän seura on sitten, kun tämä kolmosjoukkue pyörinyt siinä 600 molemmin puolella, että hyvä, jos siinä puolen välin tosiaan näistä joukkueista päästään. Mikäs se on sitten sellainen lemppariosuus, että mistä aina kilpaillaan, mille osuudelle haluaisi jokainen mies lähteä? No kai se näin 4- ja 5-osuus on, mihin on eniten tunkoa. Koska nämä on lyhyimmät. Nämä on lyhyimmät osuudet. Niin. Ja tänä vuonna ne on ne? Joo. Et niihin on halukkaja aina. Hyvä. Sitten vielä semmoinen, että miten tämä meno on muuttunut vuosien varrella. Te olette tässä niin monta vuotta pyörinyt, että teiltä voi ainakin kysästä, että onko samanlaisena pysynyt Jukolan viestit vai onko meno muuttunut? Paisunut on valtavasti. Että mitä on ollut 50-luvulla, 100 joukkueet ehkä? No, 60-luvulla oli 300 ja silloin piti suunnistaa. Siellä ei ollut kuin muutama suunnistustaitoinen, nyt kaikki osaa suunnistaa ja tietysti nyt selviää jopa joku tuolla letkajuoksussakin mukana. Kuinka monta joukkuetta Rastilukolla on tänä vuonna? Meillä on vakiona viime aikoina ollut 4 joukkuetta miehissä sekä naisissa. Ja menestystä on sitten ykköseltä varmaan tullut ihan mukavasti. No ei ollut oikeastaan meidän seura nyt enää keskittynyt näihin huippuihin. Parhaat meillä olivat 60-luvulla, silloin olivat meillä niin pääsarjassa parhaat tulokset. Nyt on enemmän ikäihmisiä ja sitten nuoria. Miten tämä telttailu sitten sujuu vielä tälläkin iällä, että vielä vaan pysytään teltassa eikä lähdetä enää tonne? Kohokohta. Eikä tämä ainoa telttailuretki on vuodessa, kyllä näitä muita tehdään.
Hyvä. Kiitoksia ja tsemppiä kisaan. Kiitoksia. No niin, siinä viitattiin näihin kasvaneisiin osanottajamääriin, ja kun ensimmäisen kerran Jukola juostiin vuonna 1949 Helsingin seudulla, niin ensimmäiseen viestiin osallistui 41 joukkuetta, joista ainoastaan 15 selvisi maaliin, ja näistäkin vain kymmenkunta säädetyn maksimiajan puitteissa. Siitä lähtien Jukolaa on juostu pitkin Suomenniemeä, Hankoniemeltä Lappiin ja Laitilasta Joensuuhun. Pekka Jukolan yksi suola on juuri se, että maastotyyppi vaihtuu. Joo, se on Jukolan vahvuus. Aikoinaan oli 5 vuotta Jukolan valvojana ja yleensä yhtä Jukolaa hakee noin 5-6 hakijaa, paras valitaan. Ja tosiaan siinä yksi valintakriteeri on nimenomaan se, että tapahtuma kiertää ympäri Suomea etelästä pohjoiseen, idästä länteen. Tämän päivän maasto. Naiset olivat kovin tyytyväisiä siihen. Kysytään näin, että sopiiko se erityisesti joillekin joukkueille vai eikö nimenomaan sovi joillekin? No joo, pitää tietysti todeta, kun on vaativa, hyvä suunnistusmaasto, niin se suosii hyviä joukkueita. Eli todennäköisesti kärkipäässä ovat juuri nämä ennakkosuosikit johtuen siitä, että maasto on vaativaa ja sekä fyysisesti että taidollisesti. Ja näille lukuisille kunto- ja työpaikkajoukkueille tämä on varmasti huomattavasti haasteellisempi maasto kuin viime vuonna esimerkiksi Jämillä. Jari on saanut seuraat sinne haastattelupisteelle, ole hyvä. No niin, ja nyt tultiin tänne studioon takaisin ja meillä on täällä, kun 10 minuuttia on viesti hieman vajaa ollut, Jukolan viesti 57 sellainen liikkeellä. Olen saanut tänne todellisia ikiliikkujia seurakseni. Täällä on paikalla nimittäin Matti Salmenkylä ja Alpo Nisula ja kysytään näitä herroilta, että montako Jukolaa on takana. Matti Salmenkylä. En muista juostuja, mutta niitä on noin 25. Jukoloita on 56. Joo, ja muistutetaan, että tämä on siis 57. kerta, että yhden kerran Matti Salmenkylä ollut poissa jostain kumman syystä. Vaimo määräsi. No joo, sitä ei tarvitse ihmetellä, mutta entä Alpo Nisula, sulla taitaa olla tänään merkkivuosi. No tämä on 50. Jukola, mutta niistä on juostuja vain 48 tähän mennessä, ja siis tämä olisi sitten 49. juostu Jukola. Eli tarkoittaa sitä, että ensi vuonnakin pitää olla paikalla, että saa sen juostuja 50 täyteen, vai mitä, Alpo? Jos luoja suo. No kyllä, näin hyväkuntoisien herrojen suhteen, niin luoja varmasti suo sen 50. Jukolan. Matti Salmenkylä, sinulla on kokemusta se reilu 25 kertaa sekä juostuna että sen jälkeen sitten lukuisia määriä täällä paikalla. Miten Jukola on kehittynyt tämän 57 vuoden aikana? Jukola on kehittynyt täydellisesti erilaisessa kilpailussa kuin mitä se oli ensimmäisellä kerralla. Onko se mennyt hyvään suuntaan, huonoon suuntaan? Erittäin hyvään suuntaan. Tämä on suurkilpailu. Ensimmäisessä Jukolassa oli niin pieni määrä joukkueita kaiken kaikkiaan. Sitä paitsi silloin sato, nyt ollaan kuivalla puolella. No niin, luoja on meidän puolellaan, niin kuin täällä Alpo sanoi. Alpo, kun sinä olet sen 48 kertaa jo juossut tämän, niin miten se sen 48 kerran aikana on muuttunut? Minkälaisia muutoksia mielestäsi suurimmilta osin on tapahtunut? No kyllä se alkuaika silloin, kun mentiin jonnekin metsän peittoon, jonnekin siimekseen, sinne majoituttiin ja siellä hyvin salaperäisissä olosuhteissa lähdettiin liikkeelle ja se oli kyllä aika erilaista touhua kuin nyt. No niin, pyydetään samalla Juhani Salmenkylä tänne lauteille myöskin, annetaan tilaa hänelle myöskin tuohon veli Matin viereen ja annetaan hänelle oma mikrofoni tästä myöskin. Saadaan kolmas ikiliikkuja tänne. Tämä Jussi juoksi viime vuonna jo tämän Alpon 50. Jukolan. Mikä osuus tänä vuonna, Juhani? 4. Ja lasten osuus ja seura on tietysti se tunnettu. Yksi ja sama, jonka väreissä olen juossut kohta 60 vuotta. Eli Helsingin suunnista. Kyllä. Näitä alkuperäisiä Jukola-joukkueita. Sama kysymys, Juhani, sinulle, vaikka tulitkin hieman myöhässä tähän nyt, että miten mielestäsi Jukola on kehittynyt tämän 57 vuoden aikana? Kyllähän se on kehittynyt valtavaksi massatapahtumaksi. Alkuperäisissä kisoissahan ei ollut kuin varsinaisia suunnistajia.
Ja täällä on paljon muitakin. Täällä on nyt sitten iltarasti kuntoilijoita vaikka kuinka paljon mukana. Eikö se ole hyvä asia? No totta kai se on loistava asia. Kyllä vaan. Matti Salmenkylä, sinulle sellainen kysymys. Tiedän, että olet noin 40 Jukolan viestiä kirjoittanut. Pitääkö paikkansa? Sitä ei ole kukaan täsmälleen laskenut, mutta todennäköisesti se on juuri 40. Ja nyt tänä vuonna tuo historia katkeaa siinä suhteessa, että Antero Viherkenttä tuolta Metsien kätköistä löytyvä pihkaniska on saanut kunnian aloittaa tuon viestin kirjoittamisen. Eihän siinä mitään katkea, sehän jatkuu. Tarkoitin sinun osaltasi tässä kohdassa. No niin, kylläkin. Miten Alpo Nisula, kun oma osuutesi on tuolla aikanaan sitten edessä, niin miten olet valmistautunut tähän tämän vuoden Jukolaan? Koittanut pysyä jollakin lailla terveenä ja käynyt tietysti lenkillä silloin, kun on kerinnyt. Ja totta kai tähän ei tarvitse mitenkään eri lailla valmistua. Kyllä niin paljon kokemusta on jo ennenkin. Mikä osuus on edessä? Tällä kertaa 5. Joo, eli Jussi juoksi sen 4. ja sulla on se 5. osuus, eli ihan aikamiesten osuuksia, kun puhutaan tästä Jukolan viestistä. Aivan näin. Juhani Salmenkylä, kun 50 kertaa meni viime vuonna rikki, niin mikä se saa miehen vuodesta toiseen tulemaan tänne Jukolaan? Nyt on jo 51. kerta. Kyllähän se on tämä suuremmoinen nautinto, jonka Jukolan viesti antaa. Riippumatta siitä, minkälaisessa metsässä juostaan, mutta se on kuitenkin aina kamppailu kartan kanssa itseään vastaan, että selviäisi mahdollisimman vähillä virheillä. No niin, tämä herra kolmikko, kun te täällä liikutte, niin kuinka monta metriä päästä liikkumaan, etteikö joku tuttu tulisi vastaan? Jussi, meneekö siellä 10 metriä, ettei tule mukaan ketään, jota et tuntisini vastaan? No, kun pidän lippalakin riittävän silvillä, niin menee hyvinkin. Entäs Matti ja Alpo? No tosiasia on se, että aikaisemmin täällä tunsi jokaisen. Tänä päivänä tulee vastaan koko ajan väkeä, joita ei enää tunne eikä muista. Entä Alpo, miten on? Tuleeko paljon tuttuja vastaan? Valitettavasti tulee niin paljon tuttuja, että ei aina itse tunne kaikkia heitä enää. Näin se tahtoo vuosien mittaan käydä. Hyvät herrat, vielä kysymys jokaiselle teistä, että miten tässä tämän yön viestissä Jukolan taikayössä käy? Kukas tulee ensimmäisenä tuon Matin aiemmin kirjoittaman, nyt Antero Viherkentän kirjoittaman viestin kerran maaliin sitten? Alpo, annapa oma veikkauksesi. Suomalainen joukkue tulee ensimmäisenä. Entä Matti? Minä luulen, että se on suomalainen joukkue tällä kertaa, niin kuin oli viime vuonnakin. Kyllä, viime vuonna Kalevan Rasti vei mestaruuden ja naisten puolella nytten Ruotsi otti Ulrissehams UK:n johdolla voiton. Entäs Juhani Salmenkylän veikkaus? Paras joukkue voittaa. Miten Helsingin suunnistajien kärkijoukkueet pärjäävät? 20 joukkoon. 20 jouttoon. Hyvä. Tämä herra kolmikko, kiitoksia näille ikiliikkujille. Me lähdemme seuraamaan tästä, kuinka Jukolan viesti kehittyy. Kiitoksia. Kiitos. Siirrymme tuonne ensimmäiselle maastokuulutusrastille 3,1 kilometriä suoraan Ateroon. Kohta alkaa lähestyä se hetki, kun ensimmäisten kilpailijoiden pitäisi tänne tulla. Ja me odottelemme sitä hetkeä tietysti tässä aika lailla kuumin tunnelmin, samalla kun täällä no niin, näin sitä sitten ollaan tässä ääneti hetken aikaa oltuamme jälleen lähetyksessä mukana. Tilanne on se, että kun ajattelee, mitä sanoisi Jukola Jussi, hänen sepitti riemuissansa näin tällaisen sanonnan, että vuodet roikaa, metsä kaikaa ja taivaassa ollaan ääneti hetki aikaa, hetki pyhä ja lyhykäinen. Siinä on Jukola Jussin värssy. Olemme nimittäin semmoisella paikalla, että tässä voisi hyvinkin myöskin Mikko Vilkastusta muistuttaa. Hän sanoi, että veljet, antakaa mennä oikein pyrstötähden vauhdilla. Me suhautamme suitsuvana häntänä perässä. Siltä tuntuu, tämä on nimittäin vauhdikas paikka. Ja tässä on nyt alusta lähtien mennyt noin 15 minuuttia, joten odottelemme seuraavaa. Tässä ei paljon kuulu rapinaa muuta kuin sitten hetken päästä. Siellä on muun muassa Kalevan Rastikin on siinä aivan lähellä tulossa. Siinä on joka tapauksessa, se on yksi näistä kärkijoukkueista.
sitten taitaa olla 72 siinä. Ja nyt tulee ensimmäinen joukkue sieltä. Jos se on numero 72, se on Juvan urheilijat. 52 se on. Ja sitten tulee saman tien sitten jo myöskin Kalevan Rasti, eli numero 1. Ja nyt sitten, kun meillä on tuolla varoittaja vähän kauempana, niin nyt me kuulemme kaikenlaisia asioita tässä hiljakseen sitten sitä mukaan, kun alkaa lisää tulla näitä. Yritämme saada sitten tietysti kosketusta, mutta iloista on, että Harri Romppanen, Kalevan Rastin aloittaja, pitää tällaista huikeaa vauhtia. Ja nyt sitten tulee seuraava sieltä, tai tulee parikin, yllättäen vain 2 jälleen. Ja kun me yritämme tuossa Jyrkin kanssa katsoa numeroita, otsalamput palavat, tulee tuttuun tapaan, siellä tulee iloista valojuovaa. 263 ja 46 ovat nämä ensimmäiset joukkueet. Sitten tulee joukkue numero 2, eli Halden, sitten 9, joka on Tampereen Pyrintö, 48, 20, Lapua Virkiä, 6, Maalungs, ja sitten menee miestä sitten menee tosiaan kuin pipoa niin paljon, että me emme kyllä varmasti tässä pysy mukana, mutta jos pieniä joukkueita sattuu olemaan siihen, niin voimme takertua, nimittäin tässä on kulunut reilu minuutti siitä, kun kärki meni, eli minuutti 20 sekuntia, ja sitten tulee tuossa 21, joka on pieniä numeroita, se on Leksands UK, 40 menee siinä, ja 40 on Stora Tuna, ruotsalaisjoukkue. Ja sitten miehet pitävät tässä, kun lukee vähän karttaa, niin pitävät sitten kovasti kiinni siitä, että kartta on suurin piirtein tuossa numeron edessä, että mitään ei oikein tarkkaan näy. Sitten pieniä numeroita 33 sieltä ilmestyy, UK 77, 68. Noita kärkipään numeroita koetamme poimia, sitten tulee kyllä isompia numeroita. Sitten 3 menee siinä myöskin Deltan, Marko Loukkalahti meni siinä. Hän oli noin 2 minuuttia jäljessä kärkeä tässä. 4-1 tulee näitä pieniä, poimitaan lisää, pojat siellä kirjaavat ja sitten tekevät tästä selvää litvikkiä vähän. 8-5 ja 3-5, eli tulee näitä pieniä numeroita tässä 8-6. Ja sitten tulee miestä kuin kuuluisaa pipoa. En tiedä miten pipot kulkevat, mutta tässä miehet menevät kuitenkin semmoista vauhtia, että siinä on alta pois ehtimistä. Ja nyt tulee 8, siellä joukkue tulee UK Orion ja Södertelje tulivat siinä. Ja nyt on sitten kulunut jo kohta 3 minuuttia siitä, kun kärki meni. Ja aivan hauskan näköistä, kun siellä tullaan 3 jonossa, 4 jonossakin parhaimmillaan tässä oikeastaan 4 rivissä. Yhdessä jonossa niitä tulee sitten näitä miehiä vaikka kuinka paljon. Tässä on mennyt jo pitkälti 200 miestä oikein reilusti ja kyllä vauhtia riittää tällä kärkipäällä. Siitä ei ole pienintäkään epäilystä ja siellä tullaan lamput sohottavat kaikilla eteenpäin. Kaikki eivät ole vielä ihan sytyttäneetkään kyllä, mutta ne joilla on sytytettynä, niin ne sohisevat siinä sinne sun tänne. Ja sitten sieltä pyydetään jo apuakin lampun kiinnittämisessä ja Jyrki hoitaa sitäkin puolta. Nyt on mennyt 3 minuuttia 30 sekuntia ensimmäisen kilpailijan ohittaessa tämän paikan. 3-8, suhteellisen pieniä numeroita edelleen varalampuja. Meillä ei valitettavasti ole niin kuin mielelli hyvin antaisimmekin, jos olisi mahdollista, mutta sitten yksi kiitollinen sai lampunsa pistetyksi sullotuksi oikeaan loveen sinne minne pitikin. Ja näin tässä edelleen jatkuu tämä. Nyt on tullut jo noin 300 kilpailijaa, sen verran olen tässä laskenut äkkipäätä, kohta voi olla enemmänkin jo. Ja yhtä lailla askel nousee näillä, jotka tässä kohdassa ovat. Siinä on muutama semmoinen mies, jotka ohittavat sitten toinen toisiaan oikein reilusti. Ja nyt tämä yhtenäinen jono jatkuu varmasti pitkään, joten tehkääpä pojat yhteenvetoa siellä. No mehän tehdään ja pitkä liuta numeroita saatiin ylös. Joukkoa veti siis naisten kilpailun tämänpäiväinen voittaja Ulrisse Hams UK ja heillä aloitteena sveitsiläissuunnistaja Andreas Müller. Ja hienosti on aloittanut myös viime vuoden voittaja Kalevan Rasti Harri Romppanen aivan siinä tuntumalla ja myös suursuosikki Halden SK ja joukkueen 1-3 suomalaisesta Pekka Itävuo on saanut pelin hyvin käyntiin. Tampereen Pyrintö
oli mukana Södertälje Nykvarnin kakkosjoukkue, Lapuan Virkiä, Malungs UK, Skogsmordarna, Leksands UK, Stora Tuna IK, OK 77, IFK Göteborgin kakkosjoukkue ja Delta. Samalla odottelemme jo 4,1 kilometrin kohdalle ensimmäisiä lamppuja. UK Orion Södertälje Nykvarn huippujoukkueesta olivat noin 3 minuuttia kärjestä tuolla Anteron rastilla ja siinä saamme kaatuu kärkisuunnistajan lähestyessään 4,1 kilometrin kohdalla oleva rastia. Eli Ulrichshams tahdittaa nyt ja Romppanen on perässä. Nämä kaksi joukkuetta ovat onnistuneet pääsemään irti. Onko tämä, Pekka, miten harvinaista, että jo aloitusosuuden ensimmäisillä kilometreillä irrotaan? No on harvinaista. Tämä rasti, jolla juuri leimattiin, on ensimmäinen yhteinen rasti hajontojen jälkeen ja todennäköisesti tällä parivaljakolla on ollut vähän nopeampi hajonta tässä alkuvaiheessa, mutta silti tämä on harvinainen tilanne ja erittäin mielenkiintoista nyt nähdä sitten, että miten parivaljakko tästä jatkaa. Ja tässä pojat varmasti pääsevät toteamaan tuon tilanteen myös itse, että eroa on melko paljon. Siinä varmasti vilkaistaan hakkuaukolla taakse, missä tuo yhtenäinen letka sitten rastia lähestyy. Tuossa aivan hetken kuluttua he leimaavat rastilla, ovat juuri nyt rastilla. Ja kolmas joukkue, Turun metsänkävijät, 50 sekuntia. Ankkuri, kolmosjoukkue, Leksand, edelleenkin vain 3 joukkuetta. Toni Louhisola on saanut myös yhden suomalaissuosikin viestin hienosti liikkeelle, tämä lohjalainen liikunnanopettaja mustassa puvussa. Ja nyt rupeaa tulemaan joukkueita. Hellen, Kolmorden, Tampere Pyrintö, Nouski kakkonen, Stora Tuna, Halden on hyvissä asemissa 1.14 kärjestä, Navi Mikkelin seudulta, Hiisirasti, Nouskin ensimmäinen joukkue, Södertälje kakkonen, Hellas ja siellä on myös Kristiansand 1.20 kärjestä. Muita pieniä joukkueita muun muassa Malung, Pargas IF, Tiissaren, Hämeenlinnan suunnistajat, Rajamäen Rykmentti, Farum Tiisvilde, tanskalaisjoukkue, UK Denseln, OK 77, Angelime Ankkuri, ykkösjoukkue, MS Parma, Delta ja Marko Loukkalahti tässä vaiheessa 1.55 kärjestä. Göteborgin Majorna, Vaajakosken Terä 2.05 kärjestä. Turun suunnistajat oli myös siellä 1.46. Ketään aivan näistä suurimmista suosikeista ei puutu, varsinkin kun sinne tulee Södertälje Nykvarn 2.21 kärjestä. Joo, mutta kuitenkin yllättävän suuria eroja tässä vaiheessa, että jos 4 kilometrin kohdalla ollaan 2 minuuttia kärjestä, niin syytä ainakin pieneen huoleen on OK Orion numero 8, 2.35 kärjestä. Mutta tosiaan tässä on nyt 3 pitkää osuutta edessä ja paljon vielä tapahtuu. Aika odotettu alku kuitenkin, ennakkosuosikit kärkipäässä. Tuo kärki kaksikon 50 sekunnin etumatka tarkoittaa kuitenkin sitä, että tässä maastossa he ovat käytännössä jo näkösuojassa, että edes valo kiilaa, eivät takaa-ajajat enää näin. Joo, ja nyt alkaa erittäin vaativaa suunnistusta. Mennään tämän maastoalueen parhaisiin osiin pienipiirteisille mäkialueille ja siellä sitten hyvillä hajonnoilla niin varmasti eroja syntyy ja uskon, että tämä kaksikko tullaan vielä juoksemaan kiinni tämän osuuden aikana. Mielenkiintoista siinä, että ehdottomasti yksi suurimpia voittajasuosikkia Kalevan Rasti jo tässä vaiheessa kakkosena. Mitä luulet, oliko Romppanen saanut luvan lähteä tilaisuuden tullen heti vai oliko tarkoitus vaan juosta turvallisesti tämä viesti käyntiin? No näillä huippujoukkueilla on niin hyviä suunnistajia joka osuudella, eli taktiikka on karata aina kun se on mahdollista, ei mitään passailua ja Harri Romppanen on huippuluokan tekijä ja varmasti tekee sitä omaa suoritusta ja
sen myötä sitten tilaisuuden tullen pystyy myös jopa karkaamaan. Romppanen otti SM-hopeaa normaalimatkalta muutama vuosi sitten Anttolan raskaassa kisassa ja on varmasti mitat täyttävä mies aloitusosuudelle tämä 30-vuotias tekniikan opiskelija. Niin, tämä on kuitenkin ehkä yksi niitä spesiaaliosuuksia Jukolassa. Mikä näillä huippujoukkueilla on aloittajan tehtävä? No, ensimmäisellä osuudella ei voida Jukolan viestiä voittaa, mutta se voidaan hävitä. Eli kyllä se pääasia on tulla kärjen tuntumassa vaihtoon ja sitä kautta sitten pedata hyvät asemat näille varsinaisille yöosuuksille, jolloin sitten pyritään jo karkumatkalla. Uskon, että Halden muun muassa niin tulee hyökkäämään erittäin kovaa toisella osuudella Huovilan Jarkon toimesta. Samoin Christian Sand, joisten Mue, kova tekijä. Eli kyllä ensimmäisellä osuudella niin pedataan hyvät hyökkäysasemat yötä vasten. Toinen huippujoukkue, joka on aloittanut loistavasti, on Halden SK. Siellä aloittajana Pekka Itävuo. Huhut kertovat, että Itävuon valinnasta ykkösjoukkueeseen oli monenlaista ilmaa jopa seuran sisällä. Seuran pitkäaikainen taustavoima Kjell Puk oli sitä mieltä, että Kjetil Björlu olisi kuulunut vielä ykkösjoukkueeseen ja Petter Tureseen on myös pois lievän jalkavaivan vuoksi. Itävuo ilmeisesti nyt näyttämässä, että hän on paikkansa ansainnut. Joo, varmasti Björlu ja Tureseen olisivat olleet myös henkisesti tärkeitä joukkueen jäseniä omalla kokemuksellaan, mutta Arponen joukkueen managerina on tehnyt rohkean valinnan ja varmasti Pekka on paikkansa ansainnut omilla näytöillään ja toivon mukaan nyt sitten antaa näytön ja ikään kuin lunastaa tämän luottamuksen, jonka on saanut. Itävuo tunnetaan äärimmäisen määrätietoisena harjoittelijana ja kuulemma 98% seuran jäsenistä ei osaa lausua miehen sukunimiä sinne päin. Joo, ja kun Haldeniin näitä suomalaisia silloin tällöin menee, niin aika nopeasti niin nimenomaan tämä taitopuoli kehittyy Haldenissa. Eli siellä panostetaan paljon suunnistustaidon harjoitteluun, taitoharjoituksiin lähes päivittäin, niin siellä tehdään karttaharjoituksia. Ja katkeamaton kiiltomato jatkaa taivaltaan ja me menemme tässä vaiheessa mainoskatkolle. No niin, tervetuloa mainoskatkon jälkeen takaisin tänne Jukolan viestiin. Jännittävä kilpailu on kiiltomatona etenemässä tuolla pitkin Sippolan metsiä. Onnela mäki taisi olla nimeltään tuo maasto. Olen saanut tänne haastateltavakseni nyt sitten luontoarvoista. Yleensä noin pääsääntöisesti puhutaan tässä pätkässä vähän muustakin. Meillä on täällä kansanedustajia ja eduskunnan ympäristövaliokunnan jäsen Rakel Hiltunen. Tervetuloa. Sitten täällä on meillä myöskin Anilakosken kaupungin ympäristösihteeri Maija Lehtonen. Tervetuloa myöskin Maija. Ja sitten tämän kisaprojektin ympäristövastaava kilpailun apulaisjohtajakin kyllä, mutta Kyyrösen Heikki, tervetuloa myöskin. Kiitos ja tämä Maija on Lehtomäki. Lehtomäki, anteeksi. Niin, mutta eipä sitä tiedä tämän Jukolan jälkeen, vaikka olisi Lehtonenkin jo, mutta no leikki leikkinä. Ei, leikki leikkinä. Aloitetaan tuolta Heikistä, kun hän on tässä kisassa ympäristövastaavana. Miten tämä ympäristövastuullisuus on työllistänyt sinua? No, kaikissa asioissa on pitänyt katsoa, että asianmukaiset luvat tulee haettua ja se minun työllistyminen tässä asiassa on ennen kaikkea tapahtunut silloin, kun kilpailua on haettu 5 vuotta sitten ja kun on ruvettu ratoja suunnittelemaan ja maaston käyttöä suunnittelemaan ja tietenkin sitten jatkuu tässä erilaisia arvioita ja jäljistä ja muusta sitten tehdään. Ei meillä tosin ole nyt mitään tieteellisiä tutkimuksia, niin kuin joskus on tehty noista maaston jäljistä, mutta katsotaan, että paikat on kisan jälkeen sitten kunnossa, siinä se. Eli tällainen jälkikatselmus tehdään ja katsotaan, miten tuo luonto siitä palautuu, kun tuhannet jalkaparit siellä tallaavat. Totta kai, ja se käydään maanomistajien kanssa. Sitten ratamestari sen käy katsomassa ja todetaan, että miltä maisema näyttää. Tokihan siellä polkuja on, mutta metsässähän saa polkuja ollakin. Kyllä vaan. No sitten Maija Lehtomäki, miten tämä yhteistyö kisajärjestäjien ja kaupungin viranomaistahojen kanssa on toiminut näissä ympäristöasioissa? No oikein hyvin on sujunut, että ensimmäinen yhteydenotto tosiaan tuli silloin jo 2001 muistaakseni ja silloin selvitettiin sitä, että minkälaisia kaikkia lupia tämä tarvii ja miten pitää selvittää nämä kaikki maasto-olosuhteet ja muuten, että ei ole niin kuin mitään valittamista.
Mitkä on ollut niitä keskeisiä asioita, mitä on tässä yhteistyössä ollut esillä ympäristöasioita ajatellen? No siinä on just nämä maastoasiat ollut yhtenä ja siinähän yhteistyökumppanin lähinnä on nyt sitten ollut tämä Kaakkois-Suomen ympäristökeskus ja sitten täällä kisa-alueella nyt sitten nämä yhdyskuntatekniset asiat, eli jätehuolto ja jätevesiasiat on sitten ollut, että miten ne järjestetään. Mutta hyvältä näyttää. Ihan okei. Hyvä. Raakel Hiltunen, ensinnäkin tervetuloa tänne Sippu Jukolaan. Oletko ennen ollut Jukolan viestissä? En ole ollut ennen Jukolan viestissä, mutta minua kiinnosti tulla tänne siitäkin syystä, että monet kesäillat totuin Yleisradiosta kuuntelemaan niitä ihania kuiskaavia selostuksia sieltä reitin varrelta. Ja kyllä mä kaipaisin radioon näitä autenttisia selostuksia jälleen. No, tämä viesti viedään perille. Sen verran voi sanoa, että Antero Viherkenttä kuiskailee meillä tuolla metsässä. Että semmoista nostalgista otetta tässä tämänkin vuoden Sippu Jukolassa on. Miten Raakel, kun sinä toimit kansanedustajana valtakunnan politiikassa, kuinka paljon siellä ympäristövaliokunnan jäsenenä niin esimerkiksi suurtapahtumista, urheilutapahtumista ja ympäristöasioista puhutaan? No kyllä puhutaan ja meillä on ollut yhteydenpitoa suunnistuksen harrastajiin ja liittoon. Ja minusta kuulosti erittäin hyvältä tämän tapahtuman järjestäjien ja viranomaisten yhteistyö. Ja kiinnitin huomiota siihen, että nämä lupa-asiat on hoidettu hyvin ja sitten myös tämä jälkiseuranta. Mutta mä haluaisin kyllä tässä yhteydessä myös kertoa, että ympäristövaliokunta on kyllä esittänyt ympäristöministeriölle ja muille viranomaisille sellaisen aika vakavan toivomuksen siitä, että saataisiin koko maahan sellaiset yhteneväiset, sanotaanko suhtautumiset tällaisten luonnonsuojelualueilla tapahtuvaan muun muassa suunnistuksen tapahtumien järjestämiseen, koska nyt se on läänikohtaista ja on tullut vähän viestejä, että se on eri maassa maan eri puolilla maata vähän erilaista se suhtautuminen. Minä toivon, että saadaan aikaiseksi valtakuntaan yhteinen strategia tähän ympäristöasiaan. Ja vielä haluaisin kyllä kiittää ihan suunnistajia, järjestöjä ja liittoa siitä, että te olette tehneet sitä tieteellistäkin arviointia näistä maastojäljistä. Tämähän oli varmasti miellyttävä uutinen niin kunnalliselle viranhaltijalle kuin myös sitten tietysti kisajärjestäjänä tässä kohtaa Kyyrösen Heikille, että tällainen pitkäjänteisyys tätä uutta strategista askelta ottaessa on niin kuin varmistettavissa. Täälläkin, niin kuin tiedetään, kuljetaan osin Natura-alueella, mutta on tehty arviointi etukäteen, että uskotaan, että sieltä läpi voidaan juosta ja näin nähdään, että tässä ei suinkaan olla nokkapokkaa, vaan ollaan samassa veneessä suojelemassa suunnistuksen avulla luontoa toki, mutta myös nauttimassa siitä ja se lienee myös tämän strategian tarkoitus. No mä ajattelin vielä niin, että kun tätäkin tapahtumaa seuraa ja tuntee niitä suunnistuksen harrastajia, niin se on ensinnäkin hyvin voimakas sellainen yhteenkuuluvuuden tunne näillä ihmisillä ja sitten se luonto varmasti yhdistää ja jos mikä, niin suunnistushan kasvattaa myös lapsia ja nuoria sitten ymmärtämään ympäristön ja ihmisen suhdetta, että siinä mielessä se on ennaltaehkäisevää ympäristötyötä myös. Maija Lehtomäki, kun olet seurannut täällä kierrellyt katsomassa, täällä on aika runsaasti noita kierrätyspisteitä, jätepisteitä ja lajittelupisteitä. Onko se sellainen viranhaltijana, kun toimit, niin semmoinen unelmatapa toimia tällaisessa ikään kuin suurtapahtumassa? Joo, se on hyvä asia, eli mitä enemmän on jäteastioita ja mitä enemmän mahdollisuutta kierrättää, niin sitä paremmin ne jätteet menee ja roskat sinne oikeaan paikkaan. Ja tosiaan just tuossa äsken sanoinkin, että tosi vähän on roskia. Eli vaikka täällä tosiaan syödään suurtapahtumassa, syödään kertakäyttöastioista ja sillä tavalla, niin tosi vähän on roskia missään muualla kuin sitten niissä roska-astioissa. No niin, hyvä. Tähän on meidän hyvä yhdessä lopettaminen. Kiitän Raakel Hiltunen, Maija Lehtomäki ja Heikki Kyyrönen teitä vierailusta täällä Jukolan yössä meidän studiossamme ja me lähdetään seuraamaan, että kuinka tässä kuiskausviestissä oikeasti sitten käy tuolla metsän siimeksessä. Pidetään peukkuja myös kymenlaaksolaisille joukkueille. Kiitoksia. No niin, kerrataanpa hieman tilannetta. Sehän oli se, että 2 joukkuetta oli onnistunut jo alkukilometreillä livahtamaan karkutielle, eli siellä on Ulrisse Hams UK ja Andreas Müller ja Kalevan Rasti Harri Romppasen voimin kahdestaan erossa. Sitten tuli 3 hengen ryhmä 50 sekuntia kärjen perässä. Sitä veti Turun metsänkävijöiden Todin Louhisola, Angelniemen Ankkurin kolmosjoukkueen Petri Paukkunen ja Leksans UK:n Roman Jefimov. Sitten alkoi tuo suuri pääletka
1.07 kärjestä ja sitä veti ruotsalaisen UK Hellenin Robin Kantarp. 10 joukossa leimasivat myös UK Kolmordenin Mats Röjkord, Tampereen Pyrinnön Elmeri Vähänen, Ikallisten nousevan voiman kakkosjoukkueen Jyri Paavola ja Stura Tuna IK:n Kirill Nikolov. Suurista suosikeista Halden oli hyvissä asemissa 11. 1.14 kärjestä. Siellä oli Kristiansand 1.20 kärjestä sijalla 17 Arild Numeland. Heillä aloittajana varmasti yksi parhaita ratajuoksijoita, mitä suunnistajiin tulee. Ja mielenkiintoista on se, että Kristiansandin ykkös- ja kakkosjoukkue taittavat taivalta yhdessä, eli aivan samaan aikaan sillä leimasi ensimmäisenä ykkösjoukkueesta pudonnut Ivar Haugen. Malung on, Pekka, yksi sinun suosikkejasi ja myös sen viesti on lähtenyt hyvin käyntiin. Rob Walter leimaa 1.22 kärjestä. Joo, Malung on näitä, sanotaanko, terävimmän kärjen takana olevia suosikkeja ja erityisen mielenkiintoiseksi joukkueen tekee Håkan Eriksson, 44-vuotias maailman huippu viime vuodelta MM-hopeamitali sprinttimatkalta ja edelleen tähtää Japanin MM-kisoihin. Oma seurasi Turun suunnistajat on hyvissä asemissa. Jaromir Svihovski leimaa 1.46 kärjestä, eli vain 40 sekuntia tuohon pääletkan kärkeen. MS Parma on siellä 48, 1.53 kärjestä. Marko Loukkalahti 50. ja Delta on siis seura 1.55 kärjestä. Loukkalahti sai pikahälytyksen ykkösjoukkueeseen. Petri Noponen taittoi nilkkansa toissapäivänä Forssa Gamesissa. Ja sitten tämän vuoden uusi suosikkijoukkue Vaajakosken Terä 2.05 kärjestä ja Antti Anttonen aloittajana. Ja sitten maasto. Eli odottelemme vielä, mitä siellä tapahtuu. Ratamestarin ihanen ajan mukaan noin minuutin kuluttua pitäisi rytistä ja mielenkiintoisin kysymys on ilman muuta se, että ovatko nämä kaksi joukkuetta onnistuneet pysymään erossa ja ei ole. Kyllä sieltä on takaa ajava joukko heidät kiinni ajanut. Ulrichshams on siinä kuitenkin, siinä on myös Leksand, Lidingön kakkonen, Kristiansandin kakkonen, eli Ivar Haugen, Kolmorden, Espoon suunta. Sitten siellä oli Hiisirasti, Rastivarsat, Södertälje Nykvarnin kakkonen, Westeroosin ykkönen ja Ikallisten nousevan voiman kakkonen. Ja siihen loppuu ensimmäinen letka. Kysymys kuuluu, missä on Kalevan Rasti, missä on Halden, missä on Kristiansandin ykkönen. Tässä on takana ehkä tämän osuuden vaativin suunnistuksellinen pätkä ja varmasti hajontojen ansiota on se, että letka elää, uusia joukkueita nousee kärkeen. Ja tämä kohta, josta kuva tulee, on hakkuu aukea ja kun eilen olin siellä juoksentelemassa tätä osuutta, niin erittäin vaikeaa kulkuista raskasta maastoa juuri tällä hetkellä ja tämän jälkeen on vielä muutama tiukka suunnistus rasti ja sitten pitkien rastivälien kautta kohti vaihtoa, mutta vielä ehtii paljon tapahtua myös. No nyt näitä huippujoukkueita. Turun metsäkävijät Toni Louhisola leimaa 16 sekuntia kärjestä. Tanskalainen Farum Tiisvilde UK ja sveitsiläinen David Schneider 17 sekuntia. Tampereen Pyrintö, Elmeri Vähänen 23 sekuntia. Romppanen ja Jaromir Svihovski peräkkäin. Siellä 21 ja 22, Svihovski siis Turun suunnistajista ja 26 sekuntia heillä kärkeen. Ja Haldenkin siellä kävi ja Kristiansand on siellä 37, 45 sekuntia. Vaajakosken Terä hyvin 48 sekuntia. Antti Anttonen ja etsitäänpä vielä sieltä se
Halden. Mikä on Itävuon tilanne? 41.09 on Itävuon leimausaika, eli käytännössä hän on 1.06 tässä vaiheessa kärjessä. Eli tässä toistuu tuo naisten kisan kuvio. Kaikki suosikit ovat saaneet pelin hyvin käyntiin. Vehkalahden Veikoilla oli alussa hieman vaikeuksia. Jarkko Liuha liikkui reilu 3 minuuttia kärjestä, mutta tässä on nyt käytännössä yhtä letkaa, eli nuo irtiotot ovat taakse jäänyttä elämää. Joo, pitää paikkansa ja uskon, että tämä letka tulee pysymään aika lailla kasassa nyt sitten loppuun asti. Toki hajonnat tekevät omaa työtänsä, tehtävänsä ja hajottaa varmasti tätä porukkaa, mutta hajonnat pyritään tekemään niin, että ne on tasapuolisia ajan suhteen, eli ilman virheitä suunnistavat juoksijat tulevat suurin piirtein yhtä aikaa vaihtoon. Niin Pekka Suomenappa, mitä tämä hajontamenetelmä, se ei varmasti kaikille katsojille ole selvä, niin mitä se tarkoittaa? No idea on se, että kun kisa on juostu, niin kaikki joukkueet ovat tietenkin juosseet samat rastivälit, mutta tietyt osuudet muodostavat hajontapareja. Siinä on Vehkalahti ja Liuha. Kolmikkoja ja siellä sitten juostaan vähän eri järjestyksissä näitä rastivälejä ja sitä kautta sitten saadaan tätä itsenäistä työskentelyä suunnistajille. Ja tämäkään jono ei katkea, joten tässä vaiheessa siirrämme Matti Viitaselle ja haastatteluun. Niin Jorma Sipilä, tuossa 4,1 kilometrin kohdalla Vehkalainen Veikkojen aloittaja Jarkko Liuha oli 3,5 minuuttia kärjestä ja siellä oli 162, niin managerin mietteet siinä vaiheessa. No tuli mieleen, että nämä viime hetken muutokset, Jarkko sai tietää vahvistuksen osuudestaan noin 2 tuntia ennen lähtöä. Ja ehkä se hivenen vaikutti, sitä pelättiin, mutta niin kuin nähtiin tämä seuraava väliaika, niin oli minuutilla pienentynyt ero kärkeen, että eiköhän se sieltä. Niin tuossa 6,7 kilometrin väliaikaa odottelit vähän tuossa sydänpamppeille. Ensin tuli kakkosjoukkue Jarkko ja Arto Yläkotola ja sitten kolmosjoukkuekin tuli vielä ennen ykköstä. Niin helpottakin kuitenkin. Nyt tällä hetkellä ero on 2,5 minuuttia. Joo, ilman muuta tällä hetkellä niin tilanne on ihan kohtalainen, että se lähti menemään pienemmäksi tuo ero ja silloin kaikki on mahdollista. Yöstä tulee pitkä, pimeä, vaikea, kaikki on mahdollista. Viittasit noihin käänteisiin tuossa joukkueen juoksujärjestyksessä, että joudutte anomaan oikein kilpailun johdolta lupaa siitä, että saatte vaihtaa vakioa aloittajan Jonne Lehdon tuolta aloitusosuudelta 4. osuudelle. Minkä takia muutosta anottiin? Jonnelle tuli jonkinlainen vatsatauti ja siihen meillä oli joukkueen lääkäri täällä paikalla. Jonne oli itse vielä kotona ja sitten puhelinkeskustelua käytiin ja todettiin, että hän ei pysty juoksemaan pitkää osuutta. Ja saatiin hänelle lääkitys siihen ja anottiin kilpailun johdolta lupaa muuttaa lyhyemmälle osuudelle. Ja käsittääkseni valvoja Arvo Kantola teki ratkaisun, jolla saatiin mies lyhyemmälle osuudelle ja hyvävoimainen kaveri tuohon aloitukseen. Mikä on managerin saatesanat siinä vaiheessa, kun joudutaan vaihtamaan noita osuuksia ja kuitenkin juoksijat ovat keskittyneet jo pitkään omalle osuudelleen, niin siinä kuitenkin mietteet menevät sekaisin. No silloin palataan siihen, että mistä on kyse. Jokainen tekee omaa suoritustaan, oli se osuus nyt sitten hivenen aikaisemmin tai hivenen myöhemmin ja keskitytään vain hyvään omaan tekemiseen. Viime vuonna joukkueen sijoitus 5. ja tänä vuonna Tiiumilassa ankkuriosuudelle pääsitte 3. Nyt olette ihan tässä paikallisseurana, eli Vehkalainen kunnan rajalle, niin kuin sanoit, on muutama kilometriä matkaa, niin mitäs tänään on tavoitteita? Ainakin viime vuoden sijoituksen parantaminen, mutta kuinka paljon? No tietenkin kilpaurheilija haluaa voittaa, mutta emme me ole sitoutuneet mihinkään tiettyyn tavoitteeseen. Mutta kyllähän siellä tietenkin ajatus on, että vähintään viimevuotinen sija ja jos on hyvä päivä, se voi olla paljon pienempi, mutta suunnistus on pienestä kiinni. Pienet virheet niin pudottaa yllättävän kauaskin. Selvä, kiitos ja onnea matkaan. Joo, kiitoksia. Selostaman kautta Antaron maastorastille.
No niin, jo pari minuuttia ehkä vielä siihen, kun ensimmäiset joukkueet tuolla Anteron maastorastilla ovat. Siirrämme sinne hieman aikaisemmin, koska siellä mennään pellon ylitse ja varmasti lamppuja näkyy jo aikaisemmin. Ja katsotaan, mikä on tilanne tällä hetkellä tuolla maastorastilla. Näin me katsomme tätä tilannetta täällä kaikessa rauhassa sitten. Odottelemme, että mitä tässä tapahtuu. Tämähän ei siis aivan tuolla väpättävät nuo sellaiset pienet ohjainnauhat, kun tässä nimittäin meidän pisteemme on sellainen, että tässä kuljetaan pitkin tuollaista valmista kujaa, joka on tehty tähän näin sitä varten, että tämä on nauhoituksella viety tähän kohtaan. Tässä nimittäin on hetken päästä juomapiste. Kyllä tuolla metsässä näkyy nyt kuitenkin valoja. Sen verran on tästä kuitenkin matkaa, että ei tämä vielä tarvitsisi kuiskausasteelle mennä, mutta hauskasti nuo mäen päältä, tuolta ylhäältä näkyvät. Ja nyt sieltä sitten voisi sanoa, että siellä veljekset juoksevat kuin siivitetyt peikot mäkeä alas. Siltä näyttää ainakin. Siellä on nimittäin vauhti on kyllä aika kovaa, mutta tuossa menee vielä pieni hetki ennen kuin näin pitkälle ehditään, että tämä on aika mielenkiintoinen paikka kaikesta huolimatta, vaikka näitä tämmöisiä kohtia nyt ei yleensä pidetä minään erikoisen houkuttelevina. Ne kuuluvat kuitenkin suunnistuskilpailuun, kun tietyssä kohdassa halutaan ohjata juoksijat tietylle paikalle. Päivä on hämärtynyt ja hämärä on sakenemassa yöksi. Ilta on kuitenkin hyvin lenseä ja se on sillä tavalla paahteinen, että meillä on näitä pieniä ystäviämme hyvin runsaasti täällä mukana. On hyttysiä ihan yli, sanoisin melkein oman kotitarpeen ainakin. Voihan niitä joku kerätä sitten, mutta nyt ensimmäiset näkyvät siellä. Ja 259 taitaa sieltä olla tulossa, vaikka se ei vielä ihan tarkkaa ole, mutta se on Norberg UK. Mutta tässä on niin iso ryhmä, että nyt minä luettelen sitten vain oikeastaan noita numeroita en sen kummemmin, jotta pojat siellä saavat kirjatuksi ne ylös heti, kun tässä saadaan Jyrkin kanssa näitä yhteen, niin aletaan sitten paahtaa ihan täydellä tässä näin. Katsotaanpas nyt minkälainen hauskan näköinen tuo nauha on, aivan mahtava. Ykkönen siellä johtaa edelleen Kalevan Rasti, 74, 203, 26, 9, 21, 43, 18 ja 31, 33, 41, 35. Näin alkavat pienetkin numerot siellä olla voimissaan. 14 menee, nyt me keskitymme vähän pienempi, 48. Kuutonen, vielä kärkijoukkueita viime kerralta, eli 6. paras joukkue silloin. 15, tässä on hauska, kun tuo lamppu häikäisee meitä oikein noin häikäisevällä tavalla. Ei siinä Lapua Virkiä kuitenkin meni joka tapauksessa 86 ja tasan 100. 3. hyvin menee Delta siinä, painelee täyttä vauhtia edelleen. Mika Hernelahti siinä, 10 on tulossa ja niin edelleen. Nythän näitä kohta voisi jo tästäkin sanoa, mutta pojat pitävät varmasti siellä tiukkaa kirjanpitoa. 4 menee siinä Christian Sant, joka yksi on ennakkosuosikkia, 2 Halden SK on Pekka Itävuo, siellä vie viestiä. Ja sitten 25 tulee. Ja nyt alkaa näyttää siltä kohtaa, että tämä tuokio on tässä vähän niin kuin pitkittymässä, eli nyt tulee vähän harvempaan tahtiin, eli kaikki eivät ole pysyneet mukana. 7 oli siinä saman tien Södertälje, Nykvarn. Ja sitten aika pahasti häikäisee tuo numero 16 kuitenkin. Noita pieniä kun etsitään, kun siellä suoraan sohottaa tässä silmään lamppu ja 20 siinä menee. Ja sitten tulee niin, että kyllä tässä kohta alkaa olla jo sellaista makua 49. Ja sitten tuleekin pieni sellainen pälvipaikka, josta ei enempää pysty sanomaan, joten minä luulen, että pojat hoitavat homman siellä. Kiitoksia. No niin, Antero on ilmeisesti käynyt
säiliössä tuomassa yhden hyttysen, jota ne kuuluttamoonkin tuolta maastosta. Kärki tuolla rastilla kynäsauhusi kovasti ja Harri Romppanen on siis takaisin kärjessä ja Kalevan Rasti muita tunnistettuja joukkueita. Rastivarsat Orimattilasta, Tampereen Pyrintö ja Elmeri Vähänen, Leksand, Tiissaren, Angelniemi. Siinä 6 ensiksi lueteltua joukkueita. Muita joukkueita muun muassa Farum Tiisvilde, UK Juttisuu Kirkkonummelta, 41 on Turun suunnistajat ja Jaromir Svihovski, yksi luotettavimpia viestialoittajia, mitä maa päällään kantaa. 35 on Espoon suunta ja sanotaan vielä sieltä poimitaan Rajamäen rykmentti ja huippujoukkueesta minuutin sisällä suurin piirtein myös Malung, Delta, Kristiansand, Halden ja Södertälje Nykvarn. Ja mukana oli myös Turun metsänkävijät. Tervetuloa Sippu Jukolaan, Anilankoskelle, Sippolan urheilukentälle ja siinä komeaa kuvaa valaistusta Jukolan kylästä. Saatte hieman käsitystä tästä katukaavasta, mitä täällä noudatetaan. Ja Pekka, mitä kaikkea täällä pystyy tekemään paitsi suunnistaa? No tää on pieni kaupunki, eli täällä on kaikki palvelut saunasta olutteltaan ja monta asiaa siltä väliltä. Kirkosta alkaen. Kirkko on ja monenlaista kauppaa myöskin täällä tehdään. Ja sitten tietysti nämä majoitusalueet on laajat. Siellä majoitutaan omissa teltoissa tai sitten etukäteen tilatuissa sotilasteltoissa. Ja nyt me tullaan sellaiselle hakkuaukeille, jossa ei ole rastia, mutta todennäköisesti nähdään näitä kärkiletkoja nyt siellä. Ja tässä on myös hajontaa, että voi olla, että osa letkoista menee toisella puolella hakkuuta. Kuva ei todellakaan tule nyt rastilta, eli Pekka, minulle sopii mainiosti, jos sinä tunnistat näitä joukkueita nyt tästä tämän osuuden ajan. Joo, veikataan ainakin, että siellä on Kalevan Rasti ihan selvästi tuossa kärjessä. Nyt ollaan sellaisella maastoalueella, jossa juokseminen on äärimmäisen vaikeaa tällä ensimmäisellä osuudella. Seuraavat osuudet saavat siihen polun, jota nyt parasta aikaa siellä raivataan. Mutta eiköhän siellä ole niitä joukkueita, joita äsken luettelit. Tässä ei ole välissä ollut varsinaisia vaativia suunnistusrasteja, eli se sama letka siellä kulkee. Ja yö pimenee nyt ja se tuo oman vaativuutensa tähän loppupäähän. Sen tuosta näkee, että kun ennen mainoskatkoa Anteron rastilla oli käytännössä yhtä nauhaa, niin siinä on vajaa 10 joukkuetta nyt hieman edessä ja lisäksi myös hivenen erilaista mikroreitin valintaa, eli yksittäisiä lampuja näkyy tuolla oikeammalla hakkuaukossa. Joo, ja tästä noustaan kohta mäkeen, jossa on sitten taas hajontaa ja tämä helminauha hajoaa useampaan osaan ja siitä sitten 6 rastin kautta lähestytään vaihtoa ja tässä juuri tulee esille tämä hajonta, eli nämä ovat menossa tämä letka eri rastille kuin tuo kauimmainen letka. 9,4 kilometriä on siis juostu ja noin 57 minuuttia on startista, eli siitä katsoja voi laskea hieman tuota suunnistajien etenemisvauhtia, eli melko tarkkaan 6 minuuttia kuluu kilometrille tällaisessa maastossa. Joo, tietysti se on mitattu linnun tietä, eli se absoluuttinen etenemisnopeus on toki kovempaa kuin 6 minuuttia kilometriä kohden. Et tiellä juostaan 3 minuuttia kilometriä ja hyväpohjassa maastossa 4 minuuttia ja nyt varmaan mennään sitten sitä 6 minuuttia, koska tuo maastopohja on erittäin raskas, risunen ja heinikkoinen. Ja nyt tosiaan noustaan kohti sitten rastimäkeä ja vaativuus lisääntyy pimeyden myötä totta kai. Sen tämä kuva varmasti näytti, että yksittäistä joukkuetta ei ole tällä hetkellä karkutiellä, koska käytännössä kaikille hajonnoille sellaista reitinvalintaa ei ole, etteikö lampu olisi tässä kuvassa näkynyt. Ja varmasti yksikään huippujoukkue ei ole uskaltanut lähteä ensimmäiselle osuudelle ilman lampua nyt, kun Jukola juostaan näin etelässä. Joo, selvää on, että kaikilla on lamput. Ja tämä on sillä tavalla myös hankala maaston kohta, että tässä muodostuu nämä jonot. Tuossa on käytännössä mahdotonta ohittaa, koska se maastopohja on niin hankalaa juosta. Eli kiltisti mennään
jonossa. Ja ehkä vähän vedetään nyt sitten myös happea keuhkoihin ja elimistöön ja valmistaudutaan sitten loppurynnistykseen. Niin, tietynlainen meritti on aina myös tuo, kuka tulee Jukolan aloituksesta kärjessä vaihtoon, että siellä on varmasti monta miestä, jotka keräävät tällä hetkellä voimia siihen ja ehkä opettelevat ulkoa noita viimeisiä rastivälejä. Kyllä. Ja Jukolassa niin vaihtoon ensimmäisenä tuleminen on voisi sanoa, jokaisen huippusuunnistajan yksi unelma ja haave. Totta kai henkilökohtaiset menestykset ja joukkueen kokonaismenestys on niitä tärkeimpiä, mutta kyllä se on upea tunne tulla Jukolan Viestistä metsästä kärjessä vaihtoon. Pekka, itse aktiiviurallesi et tainnut saavuttaa Jukolan voittoa, mutta sitä en muista, että oletko tullut kärjessä vaihtoon. Kyllä mä oon tullut kärjessä vaihtoon ja tosiaan Jukolan voitto on vielä saavuttamatta, että pitää nyt aina... Tarkoittaako tämä sitä, että ette ole vuonna täällä kommentoimassa urheilukanavalla? No joo, katsotaan. Mutta kyllä mieli tekee tuonne mukaan, että ei tietenkään tuohon huippuvauhtiin, siihen ei ole mitään edellytyksiä enää, mutta tosiaan siellä noin 10 minuutin takamatkalla, niin siellä on aika mukavia porukoita ja siellä on hyvä tunnelma ja todellakin niin kyllä semmoinen pieni kaipaus kaihertaa. Koska tiedän, että sinun mielestäsi maailman kaikkein oikein kovimmat suunnistajat olivat 80-luvulla, niin tein johdattelevan kysymyksen, että minkä takia, millä tavalla laji on muuttunut, millä tavalla Jukolassa huippujoukkueet ovat nyt kovempia kuin omana aktiiviaikanaan? No kyllä joukkueet ovat koventuneet, eli joukkueita kootaan voisi sanoa ympäri maailmaa, eli näissä parhaissa joukkueissa on useiden eri maiden maajoukkue suunnistajia. Näin ei ollut 80-luvulla, että se on yksi suuri muutos. No niin, katsojille hyvää huomenta. Olemme siirtyneet sunnuntain puolelle ja siirrymme saman tien haastatteluun. Tässä on sitten kakkososuuden juoksija Lapuan Virkiä on seura ja kaverin nimi on Harri Pajula. Ensinnäkin minkälaiset mietteet, kun teidän joukkue aika lailla mukavasti tuolla nyt tuntuu olevan? No ihan hyvältä vaikuttaa, että tästä on hyvä lähteä, jos vaan pitää tollaiset asemat. Ja minkälaisin tavoitteen joukkue tänne lähti? No kyllä palkinnoille pitäisi päästä, eli 25 joukkoon. Se on aika kova tavoite ja tämä on sitten, kaikki on kunnossa, kaikki miehet on ehjiä ja terveitä. Joo, kyllä. Minkälaiset mietteet pyörii päässä tässä vaiheessa, kun vain pitää odottaa ja odottaa? No, ei paljon mitä. Mutta miten paljon seuraat sitten tuota tilannetta, että tiedät miten siellä ykkösosuuden kaveri juoksee? No mitä nyt tänne kuuluu. Eli on aika lailla tärkeää kuitenkin. On. Ja sitten nämä viimeiset kilometrit, niin silloin minkälaisia rutiineja sinulla kuuluu tähän systeemiin? Eli mitä teet? Tämmöistä pitää sitoa kengät 5 kertaa ja tämmöistä? Näinhän se on. Toi kenkien teippaaminen. Se on ottaa oman aikansa. Ja mitä tiedät tästä maastosta? Ennakkoon oletko tutkinut kuinka paljon karttoja? Kyllä mä oon aika paljon. Aika paljon. Hyvä. Ei muuta kuin lykkyä tykö ja toivotaan, että äkkiä tulee kaveri tänne. Jees. Kiitos. Jukola kuuluu tänään myös Veikkauksen peleihin. Tänään pelataan Super 2, jossa siis pitää veikata kisan 1 ja 2 ja vieläpä oikeassa järjestyksessä. Ja mielenkiintoinen tieto oli se, että Venlojen Viestissä voittokerroin oli 201, siis yhdistelmällä Ulrichsham Rastikarhut. Ja hauskaa oli se, että jos nämä joukkueet olisivat olleet toisinpäin, niin kerroin olisi ollut paljon pienempi. Eli Pekka, ilmeisesti Porissa on innokasta vetokanssa. Joo, eihän asiantuntijoille Rastikarhun hyvä menestys yllätys ollut. Eli varmasti Rastikarhua on pelattu. En tiedä Jukolan veljesten vetotilannetta, mutta varmaan siellä nämä monen kertaan mainitut suosikit ovat myös vetotilastojen kärjessä.
kun edellisen kerran olimme tässä hakkuaukolla, oli puhetta tästä ihmismäärästä, joka täällä on. Sitä on, kukaan ei pysty varmasti sanomaan tietenkään paljonko ihmisiä on, mutta on arvioitu, että heitä voisi olla jopa 340 000 kappaletta. Millä tavalla pysäköinti järjestetään tämmöisessä tapahtumassa ja kuinka nämä ihmiset majoitetaan? No majoitus on tosiaan pääosin teltoissa kilpailukeskusalueella ja se asettaa tietenkin suuret vaatimukset tälle kilpailukeskusalueelle siinä vaiheessa, kun 4 vuotta sitten päätettiin, että kisat tässä järjestetään, niin ihan ensimmäisiä asioita on miettiä, että missä ihmiset majoittuvat, ja sitten toinen suuri asia on tietysti pysäköinti, eli lähipelloille. Pelloille ne yleensä laitetaan sitten ruoholle jo muutama vuosi aikaisemmin, ja sitä kautta sitten niin luodaan hyvä pohja autoille, vaikkapa sitten sateen sattuessa, niin ne kestävät. Muutaman minuutin kuluttua odotamme kärkeä 11,3 kilometrin kohdalla sijaitsevalle kuvausrastille. Saamme vastauksen siihen, onko Kalevan rastin Harri Romppanen jatkanut edelleen vakuuttavaa menoaan. Ja se, mikä tekee tästä toisesta osuudesta mielenkiintoisen, on se, että näillä huippujoukkueilla tosiaan on näitä lunkovia miehiä laittaa jo näille osuuksille. Halden periaatteessa paljastaa taktiikkansa sillä, että Jarkko Huovila on toisella osuudella. Joo, kyllä. Halden hyökkää jälleen kerran heti alkuvaiheessa ja onneksi muillakin joukkueilla on vähän samantyyppinen taktiikka. Eli en usko, että Jarkko kovin kauas pääsee. Uskon kuitenkin, että toisen osuuden jälkeen niin meillä alkaa olla kärkijoukkueet kutakuinkin selvillä, eli sinne tulee muodostumaan ehkä noin 10 joukkueen kärkiryhmä pienillä eroilla ja siitä sitten pudotuspeli jatkuu kohti aamua. Ja nämä kärkijoukkueet maajoukkuemiehillä eivät virheitä tee, että käytännössä jos ajatellaan, että tämmöinen huippujoukkue Halden juoksee tämän Jukolan, niin se suoritus on kutakuinkin nopeudeltaan samaa luokkaa kuin että juoksisivat viitoitettua reittiä koko kisan. Eli hyvin vähillä virheillä tänä päivänä nämä huippujoukkueet yön selvittävät. Yksi noita toisen osuuden vauhdinpitäjiä voisi olla myös IK Hagraspoikkarnan Matias Karsson, maailman paras Karsson, kuten hän itseään kutsuu. Kalapuikko Viiksistään tunnettu vauhtiveikko, viime vuoden MM-normaalimatkan 2. ja toissa vuonna MM-viestin käytännössä ratkaissut ruotsalaissuunnistaja. Minkähän takia Karsson on jo toisella osuudella? No ehkä siinä on nimenomaan tätä taktiikkaa, eli aika pian päivä kuitenkin tästä, yö valkenee päiväksi ja silloin on ihan selvää, että ei takamatkaa voi kovin paljon olla ja näin ollen niin nämä huippujoukkueet satsaavat tosiaan näille yön osuuksille ja Matias Karsson on yksi yön kovimmista. Toki siellä on myös muita todella huipputekijöitä ja myös Suomen joukkueilla tai suomalaisilla joukkueilla Mikael Puuström Kalevan rastista, moninkertainen Suomen mestari yösuunnistuksessa ja myöskin sitten uskon, että Delta, joka oli aika mukavasti noussut lähelle kärkeä, niin siellä Miika Hernelahti on yksi mielenkiintoinen nimi. Torstaina keskustelin Hernelahden kanssa ja kysyin, että eikö Marko Loukkalahti tosiaankaan ole ykkösjoukkueessa, ja hän ei silloin sitä tosiaankaan vielä ollut, ja Hernelahti sanoi, että kyllähän Marko varmasti on, mutta manageri Väliklemellä ei uskalla vielä kenellekään ilmoittaa, että Elvis tuo sinulle kartan puomille, ja nyt se kopsahtaa sitten Miikan kohdalle tämä kohtalo. Joo, ja kyllä mä uskon, että Marko Loukkalahti kokemuksellaan tämän hyvin selvittää, ja Miika pääsee hyvissä asemissa. Miika, juuri väitellyt tohtorismies, niin on varmasti kovassa iskussa. Ja muuten urheilukanavan ehkä paras suunnistuskommentaattori vai mitä? No kyllä. Nyt yritetään pistää paremmaksi. No niin, sovitaan, että vähintään top 2. Terveisiä vaan Reetalle sinne Turun puolelle. Metsä on edelleen hiljaa. 1.08 oli ratamestarin ihanne aika tälle rastille, eli minuutin verran
kuljetaan nyt jäljessä. Millä tavalla ratamestariryhmä määrittää nämä ihanneajat? No niitä koejuostaan ja sitä kautta sitten muodostuu nämä arvioidut ajat ja tietysti sitten edellisten vuosien vauhdit myös jonkun verran antavat osviittaa ja nyt näyttää kärki lähestyvän. Tässä on lyhyt rastiväli, eli ensin leimataan pienellä aukolla tuolla takana ja sitten juostaan kohti kameraa ja kameran ohi rastille, joka on pienen kalliokukkulan päällä. Rastiväli on noin 150 metriä ja sen jälkeen on sitten 2 pitkää väliä ja vaihto. Uskaltaisiko sanoa, että loppu on aika selkeää suunnistusta, eli nämä joukkueet, jotka tässä leimaavat kärjessä, ovat hyvin suurella todennäköisyydellä myös vaihtoalueella. Näin varmasti on ja nyt voitaisiin tietysti lyödä vaikkapa pieni veto, kuka on tuo kärkijoukkue. Minä laitan roponi Romppasen Harrin puolesta. No veit sanat suusta, niin vaihdetaan sinne tilalle vaikka Toni Louhisola Turun metsänkävijöistä sitten. Ei ehkä vielä tässä vaiheessa, mutta ensimmäisessä vaihdossa sitten. Joo, Toni on erittäin kovakuntoinen kaveri ja taistelija vailla vertaa ja toivon todella, että Tume saisi hyvän startin tähän. Tume on yksi musta hevonen tämän yön ja aamun Jukolassa ja mustissa puvuissahan tumelaiset juoksevat. Turun metsänkävijät on varmasti niitä suomalaisjoukkueita, joilla on tätä viestisuunnistuskulttuuria ja osaamista ja joukkueen taktiikkana on varmasti tänään saatella huippukuntoinen Morten Boström hyvissä asemissa tuolle pitkälle raatelevalle ankkuriosuudelle ja Morten varmaan tykkää tästä pitkästä loppuviitoituksesta. Nyt tulee leimaus. Viibori, venäläisjoukkue, se siirtynyt kärkeen, Sergei Bulika. Tätä en olisi kyllä osannut arvata. Joo, se oli yllätys ja täällähän on muutamia venäläisjoukkueita ja varmasti on niin, että vähitellen venäläisetkin joukkueena lähestyvät kärkeä. Siinä meni ja näinköhän siinä Sergei vielä lähtiessään polkaisi tuon kaapelin rikki, että tämä on se edellinen rasti, tämä on se hakkuaukon rasti ja tästä mennään 150 metriä sinne Ulrich Hams, UK, Andreas Müller jatkaa hyvää menoa. UK Orient, Göteborg Majorna, Södertäljen 2, Dala-Purtens UL, Norbergs UK edelleen hyvin. Kristiansandin 2, Hauken jatkaa hyvää menoaan. NTNUI, Rajamäen Rykmentti, Stura Tuuna, Leksand, Angelime Ankkuri, Louhisola ja metsänkävijät 51 sekuntia kärjestä. Rasti Kurikka, Sami Löfbakka 53 sekuntia. Hiisirasti. Edelleen näitä huippujoukkueita OK, Schutti-Schuh, Farum Tiisvilde, Delta, Turun suunnistajat, Maalung, Kalevan Rasti, nämä joukkueet minuutin 2,5 kärjestä. Vielä lisää Tampereen Pyrintö, Bekkelaget, Sport Club, Hestra, Kalevan Rastin 2 ja Vaajakosken Terä ja Antti Anttonen tässä vaiheessa 1.22 kärjessä. Loistavasti on Antti Nandi Anttonen viestin aloittanut. Pargas IF, Ikallisten nouseva voima, Södertälje Nykvarnin 1 ja Christian Sand, Arild Numeland tässä vaiheessa 1.41 takamatkaa ja on siellä Haldenkin. Nyt jo pitemmän aikaa norjalaissuosikit Halden ja Christian Sand ovat taittaneet taivalta samassa letkassa. Onko siinä jonkinlainen kyttäysvaihe nyt menossa? En usko, että kyttäysvaihe on sen kummemmin menossa. Tuolla on nyt niin paljon letkaa, että tuskin siellä. Ja Jarkko Liuha ja Vehkalahti tässä vaiheessa 2.12. Aivan hyvä aloitus myös Vehkalahdelta. Niin tuolla pimeässä yössä, kun on yhtenäistä letkaa, niin pitää olla todella perustellut syyt varmasti lähteä eroon tuosta letkasta. Joo, ei ainakaan ensimmäisellä osuudella, niin kuin todettiin, niin Jukola ei vielä tällä osuudella voiteta, mutta se voidaan hävitä, kun tulee pummia. Mutta uskon nyt toisella osuudella sitten tahdin vähän muuttuvan ja todellakin karkuun yrittävät Halden, Christian Sand ainakin.
Kalevan Rasti vastaa tietysti Mikael Boströmin voimin. Ja onhan siellä toki monia muitakin. Ja sitten vielä tämä Turun metsänkävijät, Harri Poutiainen, niin mielenkiintoista nähdä. Tilanne on se, että ensimmäiset 100 joukkuetta on noin 3 minuutin sisällä. Onko tämä lukema suurin piirtein normaalia Jukolan aloitusta? Kyllä se on, ja todellakaan se ei kerro siitä, etteikö hajonta toimi. Se hajonta on varmasti toiminut erinomaisen hyvin. Ratamästeri on tehnyt hyvää työtä, mutta hajonnat ovat yhtä pitkiä ja näin ollen niin porukat aina näille kokoontumisrasteille voisi sanoa. Nämä televisiorastit ovat tietysti yhteisiä rasteja, niin tulevat yhtä aikaa. Oululainen SK Pohjantähti oli ehkä hieman yllättäen laittanut aloitusosuudelle takavuosien maajoukkuesuunnistaja Keijo Parkkisen ja Keke leimaa 3.16 kärjestä tässä vaiheessa. Ja kun nyt täällä lähes Vehkalahden Veikkojen reviirillä ollaan, niin mainitaan Veven kakkosjoukkue Arto Yläkotola tässä vaiheessa siellä 117 ja 3.31 kärkeen. Onko tämä, Hanna, tuttu tämä Sergei Bulika? Oletko koskaan aikaisemmin kuullut kaverista? Nimittäin nyt pitäisi äkkiä hankkia tietoja, jos hän kärjessä tulee vaihtoon, niin meidän asiantuntemus joutuu nyt... Minähän vain selostan, minä en ole asiantuntijakommentaattori. Itselleni outo nimi, mutta... Onko yhtään helpompi tämä viestiä jatkamaan lähtevä Anton Kosoruukov? Nämä eivät ole Venäjän maajoukkue miehiä, mutta me tiedetään se, että Venäjällä on paljon lupaavia nuoria suunnistajia ja ennen kaikkea he ovat erittäin kovakuntoisia, kovakulkuisia. Siellä on muun muassa päästäkseen Venäjän maajoukkueeseen niin juostava radalla reilusti alle 15 minuutin 5 tonnin aikoja ja se jo sitten karsii heikommat juoksijat pois näistä kuvioista. Ja kyllä tuosta, jos nyt vaikka luetellaan 7 ensimmäisen leimaajan nimet, Sergei Bulika, Andreas Müller, Mikko Reitti, Anders Axenborg, Fabien Pasquasi, Ulf Truen ja Hannes Friedrich, niin se kertoo, että suunnistus on tänä päivänä aika kansainvälistä touhua huipulla. Kyllä, ja se ehkä niin kuin se suuri muutos 80-lukuun niin on juuri tässä, että suunnistus kansainvälistyy ja yhä useammasta maasta tulee todellisia huipputekijöitä. Ja tämän hetken maailman paras suunnistajahan tulee Ranskasta, joka oli aika mahdoton ajatus 80-luvulla. Ja jos nostetaan vielä tuosta 10-kärjen ulkopuolelta muutama noita huippujoukkueita, sillä tosiaan Turun metsänkävijät oli se 50 sekuntia. Sitten Delta ja Farum Tiisvilde siellä 25 ja 26 minuutin verran kärjestä. Turun suunnistajat 28. ja siinä on Tanakka Letka heti perässä numero 6 Maalung ja viime vuoden voittaja Kalevan Rasti. Ja kuvaruudussa valmistaudumme jo toiselle osuudelle, joka on hieman lyhyempi, mutta vastaavasti pimeämpi osuus 11,2-11,3 kilometriä hajontarasteista riippuen. Ja saamme radiotietoa Anteron välityksellä 2 maastokohdasta ja TV-kuvaa sitten tulee 3 rastilta, eli melko samanmallinen osuus kuin tämä ensimmäinen osuus. On mielenkiintoista nähdä, minkälaisilla valeasuilla kärkijoukkueet lähtevät maastoon. Nimittäin jotkut joukkueet todellakin jättävät tämän oman asunsa piiloon nimenomaan yöosuuksille, jotta tämä peesaaminen, seuraaminen olisi vaikeampaa. Eli Jarkkokin saattaa lähteä jossakin tummassa puvussa metsään eikä Haldenin edustusasussa. Jarkko on suosinut viime vuosina tuommoista mustaa liiviä tuossa Haldenin paidan päälle ainakin pari kertaa. Jarkosta puheen ollen, mikä tekee hyvästä suunnistajasta hyvän yösuunnistajan? No ehkä ne suunnistustaidolliset
tekijät korostuvat yösuunnistuksessa. Yöllä pitää olla vielä huolellisempi, suunnitelmallisempi ja keskittyneempi, eli yöllä pienet ajatuskatkot, huolimattomuus niin kostautuvat helpommin kuin päivällä, eli taitavat suunnistajat erottuvat vielä selkeämmin nimenomaan yöllä. Ja tämä suunnitelmallisuus, eli rastivälin suunnittelu, rastinoton suunnittelu korostuvat. Ja me harrastamme täällä jo työpaikkajumppaa, pikkuhiljaa venyttelemme selkäämme ja katselemme jo tuonne kuuluttamosta metsän kätköihin, joko siellä valoja näkyy, eli ratamestarin ihanen ajan perusteella noin minuutin kuluttua kärki saapuisi jo vaihtoon, mutta mehän tiedämme, että hieman on oltu jäljessä aiemminkin tuosta ihanen aikataulukosta, eli veikkaus on, että noin 2 minuutin kuluttua pitäisi ensimmäisten joukkueiden saapua tänne kilpailukeskusalueelle, ja ilmeisesti nyt siellä sitten otetaan miehestä mittaa ja yritetään saada sitä kärkipaikkaa ja haluttua Jukolan Viestin aloitusvoittoa. Kyllä varmasti, ja kuulutus kuuluu metsään. Se on jännittävä hetki, kun juokset kärjessä ja kuulet kuulutuksen, ja vielä pitäisi keskittyä, malttaa myös suunnistaa, jotta ei tule niitä viime hetken virheitä, joita helposti tulee, kun ikään kuin ajattelee jo olevansa homman suorittanut. Sitten voi tulla niitä 30 sekunnin kaarroksia siihen viimeisillekin rasteille. Ja jos nyt katsotaan noilta muilta kärkijoukkueilta noita jatkajia, siellä on Ulrichshannilta lähdössä esimerkiksi Peter Arnesson. Christian Sandin kakkosella on myös hyvä mies Jarl Magnus Berge. Tietääkseni hän ei ole maailmanmestari Stig Bergelle sukua, vaan Berge on hyvin tyypillinen sukunimi Norjassa. Ja ei ole yksittäistä miestä tulossa kärkeen, vaan tulemme näkemään ankaran loppukirjakamppailun aloitusosuuden voitosta. Onko NTNUI? Kalevan Rasti oli todennäköisesti tuo 3. leimannut joukkue tuossa. Rune Strandberg vetää nyt letkaa, mutta kyllä tästä vielä taistelu tulee tästä avausosuuden voitosta, ja Romppanen on siinä 3. ja on aloittanut aivan upeasti. On kyllä uskomattoman hieno aloitus. Kalevan Rastin pullat ovat hienosti uunissa, ja Mikael Boström on varmasti erittäin tyytyväinen, että hän pääsee maastoon ennen Jarkko Huovila. Kyllä joo, ja Mikael on erinomaisen hyvä suunnistaja, ja hänen vahvuutensa on nimenomaan tämä oma suoritus, oma työ, ja nyt hän pääsee sitä tekemään, voisi sanoa, parhaalta paikalta. Lahden suunnistajat on saanut myös viestinsä ilmeisen hyvin käyntiin. Jarno Käyhkö näyttää olevan juoksutyylistä päätellen aloittajana. Ja 1.22 käy kello tässä vaiheessa, eli 2-3 minuuttia on jääty ratamestarin ihan ajoista. Jonkun verran siellä ehkä myös virheitä tehtiin. Siitä kertoo muun muassa se, että tuo pääletka onnistui noin karkaajat vielä saavuttamaan. Joo, mutta tämä avausosuuden arviointi on aina äärimmäisen vaikeaa jatkossa, kun siellä on nyt näitä uria helpottamassa etenemistä, niin tämä ajan arviointi on helpompaa. Käyhkö ei ollut missään olla väliaikarasteella aivan terävimmässä kärjessä. Se saattoi kyllä johtua myös siitä, että hänellä oli iso numero, eli emme sitä noteranneet, mutta mies osasi johtaa oikealla kohdalla osuutta. Ja Delta kalahti loistavasti tuon lopun. Tiissaren myös huippujoukkueesta. Panssariprikaati kiinnostaa, tuo pitää kyllä tarkistaa, että kuka on joukkueen 603 aloittaja. Eli tuolta keskiryhmästä on joutunut starttaamaan, ja Arto Hakala on miehen nimi. Ja siinä oli Maalungs, yksi ennakkosuosikeista myöskin kärjen tuntumassa. Maalungin
viestiä lähtee jatkamaan Steven Palmer, erittäin kokenut brittisuunnistaja. Ja hyvin tämä Viborin orienteeri tulee myös vaihtoon, eli Sergei Bulikan vaihtosijoitus tässä vaiheessa 9. Tällä ruotsalaisjoukkueella Malungsilla oli kansainvälinen alku. Walter Rob Australiasta aloitti ja jatkajana englantilainen Stephen Palmer. Mielenkiintoista on se, että tuo ensimmäisenä viimeisellä rastilla leimannut NTNUin Rune Strandberg joutui taipumaan 3 joukkueelle tuossa loppuviitotuksella. Se kertoo varmasti siinä, että halutaan todella tulla ensimmäisenä vaihtoon. Ja ehkä tässä nyt näkyy parhaiten tämä on yksilösuorituksesta koostuva paketti, mutta se joukkueurheilun puoli tässä loppuviitotuksella, että siinä otetaan kaikki irti, vaikka maalin jälkeen kello käykin aikaa jo seuraavalle viestinveijalle. Näin se on, ja nyt on mielenkiintoista nähdä, että miten tulee Halden. Metsän kävijä Toni Louhisola minuutti 41 kärjestä, mutta Haldenia ei näy, eli koko ajan Terä 27.1.50 nostomiehenä ykköseen nostettu Antti Anttonen hoiti leiväskäänsä mainiosti ja Timo Joensuu pääsee hyvistä asemista jatkamaan viestiä. Rasti Kurikka vaihtaa noin 2 minuuttia kärjestä. Jarkko Liuha, Vehkalainen Veikot alussa vaikeuksia, mutta mies sai homman kontrolliin ja tässä vaiheessa eroa 2.04. Ja Halden ykkönen 2 minuuttia nyt tuli takamatkaa Jarkolle, ei mahdoton. Ja Itävuon entinen seura Tampereen Pyrintö vaihtaa siinä samassa. Turun suunnistajat ja Svihovski 2.16. Kysymys kuuluu nyt, missä on Kristiansans UK ja Arild Numeland. Jermund Hansen, takavuosien huippusuunnistaja, vaihtaa 2,5 minuuttia kärjestä ja seura on Bull Tromsø. Siellä Kristiansand 2.45. Arild on kärkeä perässä. Kohtalainen aloitus. Heidän kakkosjoukkueensa oli noin minuuttia aikaisemmin. Katsopas mikä mies vaihtaa siellä 91. Jörgen Mortensson, 3-kertainen maailmanmestari, ikämies, taitaa olla jo 45 sarjassa ja työskentelee tällä hetkellä Kiinassa vieden suunnistusta kiinalaisiin yliopistoihin. Viimeisellä kilometrillä on myös pummattu rankasti. Siellä on esimerkiksi Ulricehamnin Andreas Müller jäänyt lähes 3 minuuttia. Ja samoin kärkiletkassa ollut Hannes Friedrich Vennersborgista. Lallella haastattelu ensimmäisen osuuden kärki. Näin Jarno Käyhkö. Ensinnäkin onnittelut ekana vaihtoon. Tuntuu varmaan hienolta. Kyllä, tämä yksi unelma kävi toteen nyt, voi sanoa. Ja hieno fiilis. Minkälainen tuo osuus muuten oli? Tungosta ainakin alussa. Joo, no se oli aika pitkälti sellaista letkässä juoksua ja tuossa lopussa vasta sitten oikeastaan noiden parin kaverin kanssa päästiin vähän irti. Ja tuntui, ettei nuo hajonnat ainakaan alussa oikein purru, mutta kai siellä jotakin hajontaa oli. Ja tempo oli aikamoinen tässä lopussa ainakin. Kyllä se oli, mutta hauskaa se oli. Vaikka pahaa tekee, mutta hauskaa se on silti. Ja niinhän se vanha totuus on, että pahaa tekee, mutta kaverille tekee vielä enemmän pahaa. Nimenomaan, näin se on. Oliko tämä sinun semmoinen unelmien täyttymys tulla ekana vaihtoon? Kyllä tämä oli, että niin kuin mä tuohon radiohaastatteluun sanoin, että täytyy nyt käydä nämä leimat ensin tarkastaa, että voi hehkuttaa kunnolla sitten. Mutta silloin kun tieto tuli tänne, että olet johdossa, niin täällä sun sitten kakkososuuden juoksija käytiin jo niin kuin onnittelemassa, sanoi, että ei mitään paineita. Millaiset paineet joukkueella yleensä on tässä? No en mä usko, että emme kuitenkaan taistella noista kärkisijoista, että 100 sakki jos selvitään, niin se on hyvin ja toivottavasti päästään siihen. No niin, onneksi olkoon. Kiitos. Jatketaan suoraan tästä vierestä, eli Harri Romppanen, Jukolan Viestin voiton puolustaminen alkoi komeasti. Ensimmäisenä lähti Mikael Puuström tonne, eli tuossa kartan pääsit ensimmäisenä antamaan, lienet tyytyväinen. Joo, ei voi olla pettynyt nyt, että sieltä sattuu ja tapahtui taas niin kuin normaalisti, mutta ihan hyvin meni. Eli Jarno Käykkö äsken sanoi, että hajonnat eivät purreet. Itse pääsit kuulemma 2 kertaa jo muilta karkuun, mutta pummi yllätti. Joo, pari kertaa meni rasti ohi vähän, mutta sitten koukkasin takarastille ja sieltä tuli iso letka taas. Sitten oli taas kirittävää ohi.
Hannu Varko ja Pekka Nikulainen hieman arvelivat sitä, että mikä olivat ohjeet ensimmäiselle osuudelle, eli saitko luvan karata, jos paikka tulee? No ei varmasti karkaaminen ollut ajatuksessa, mutta kohan hyvillä paikoilla ja sitten jatkoa varten. Onneksi olkoon hyvästä suorituksesta. Joo, kiitos. Jatketaan toiselta puolelta, eli täällä on Marko Loukkalahti numerolla 3 ja tuossa 2 vuotta sitten haastattelussa sanoi, että mahtaakaan Deltan suoritus kosahtaa Loukkalahteen, tällä kertaa ei kosahtanut. Joo, tää oli hyvä, kun mä sain tämän aloitukseen niin komennuksen tässä aamupäivällä vasta, niin mä en ehtinyt jännittää. Tämä meni hyvin. Kuitenkin kävi tälläkin kertaa niin, että tuossa alkupätkällä jäit vähän jälkeen aivan kärjestä. Miten metsässä sitten sait kirittyä kiinni? No mä menin ykköselle mielestäni ihan hyvin ja ehkä vähän varovasti, että siihen tuli se varmaan 100 miestä yhtäkkiä eteen pölähti tossa, mutta ykkönen löytyi hyvin. En tiedä sitten olisiko mulla ollut pidempi, koska en mä sitä pummannut, että ehkä varovainen alku, mutta sitten tuossa lopussa huomasin, että oho, tässä ollaankin ihan piikissä, että onneksi Harri siinä veteli vähän, sitten tuli vauhtia lisää sinne. Niin mä muistelen, että 2 vuotta sitten Sulkavallakin menit sen ykköselle omasta mielestäni melkein hyvin, mutta sitten oli aika paljon miehiä edessä. Silloin oli tosiaan se 2 metriä liikaa vasemmalla niin rastin kohdalla ja siinä pörrättiin, mutta nyt oli onneksi avonaisella alueella ykkönen ja mä näin sen jo 100 metrin päästä, että siellä oli hyvä fiilis kyllä mennä. Eli tuossa tuli ero kokonaista 13 sekuntia ja olit 5. vaihdossa. Mites Deltan viesti tästä eteenpäin? Meillä on kokeneita miehiä ja nyt meillä on siellä yön yksi kuninkaista Mikael Buströmin lisäksi Miika Hernelahti, että eiköhän pojat pistää aika hyvää kyytiä, että veikkaan, että pystytään vielä muutama minuutti juokseen meitä nopeammin ja tehdään, varmasti voi tulla rakoa vielä. Ja on siellä vielä se 3. Deltan kasvatteli Jarkko Huovila vauhdittamassa porukkaa. Ai Jarkko olisi aivan. Mites Jarkko lähti? Eikä hyvin päässyt kärjessä menee sekin. Okei, no se on hyvä, että Jarkko ottaa sitten varmaan miehet siihen haaviin ja tuo porukkaa. Mutta oikein luottavaisin mielin ja kun meikäläinen vanha mies pärjää tuolla maastossa nuorille miehille, niin en mä usko, että meidän muilla miehillä on ongelmia. Kiitos. Kiitti. No niin, kerrataanpa selostamosta ensimmäisen osuuden kärkitilanne ja se näyttää siltä, että siis Jarno Käyhkö, äsken haastateltu Lahden suunnistajien mies kärjessä ja otetaan 10 ensimmäistä. Kalevan Rasti toisena, UK Ravinen, NTNUI, Delta, Panssariprikaati, UK Tiissaren, Malung, Vyberg ja Dala-Purtens UL. Ja noita yksinumeroisia joukkueita, jos tuolta poimitaan, otetaan sieltä Turun Metsän kävijät 20. 1.41 kärjestä. Sitten Vaajakosken Terä huippujoukkueista Antti Antonen 1.50 ja Rasti Kurikka ja otetaan sitten vielä nuo aivan huippu eli Vehkalahden Veikot 2.04, Halden 2.13, Turun suunnistajat 2.15 ja Christian Sand numero 4 Christian Sand 2.45 ja mainokset. No niin, ja niin palataan ääneen taas tänne studioon. Tänne on saatu kenttäkuulutuksesta poiketen kuitenkin ratamestari Marko Uotila haastateltu. Jyrki on kyllä Markon veli, mutta Marko on tänä päivänä vastuussa ratamestarin hommista täällä Jukolan viestissä. Miltä tilanne vaikuttaa ensimmäisen osuuden jälkeen? No, tilanne vaikuttaa oikein hyvältä ja näki, että siellä muutoksia tapahtui matkan varrella ja oikein hyvältä näyttää. Kun ratamestarina mietit tätä, että kun ensimmäinen osuus kärjen osalta on nyt tässä vasta tietysti mennyt läpi, että onko ajatuksesi toteutumassa tässä nyt ikään kuin toteen näytettävissä, että näinhän minä tätä ajattelinkin ja näin tämä kärki ehkä hajoaa. Näyttääkö se siltä nyt ratamestari silmi? No kyllä se siltä näyttää. Toki uskon, että sieltä tulee yhtenäisempi letka ensimmäiseltä osuudelta, mutta hyvä, että erojakin saatiin aikaiseksi. Eli hajonnat purevat tässä jo ensimmäisellä osuudella. No kyllä uskon näin.
Joita meikäläisen hajonta iltarasteella sitä, että kun eksyy joka toisella välillä, niin täällä on sitten ihan oikeasti ammattimiehet asialla nyt tässä Jukolan viestissä. Heille ratamestari on laatinut tuollaisen hyvän suunnitelman. Montako rastia olet tuonne maastoon Jukolan veliä varten piilottanut? Rasteja Jukolaa varten on noin 116 kappaletta kaikkineen. Jyrki Hyyrystä tuossa aikaisemmin Venlojen viestissä, kun haastattelin, niin hän sanoi, että se on pitkällinen prosessi tämä ratamestarin työ. Kuinka helppo nuo vähän toista sataa rastia oli sinne löytää? No kyllähän se pitkällisen työn vaatii, ja muutoksia matkan varrelle tulee, mutta kyllä mielenkiintoinen, haastava ja ihan kyllä ne löytyy ne paikat sieltä viimeinen oikeat paikatkin. Joitakin Venloja, kun tuossa puhuttelin Venlojen viestin aikana ja jälkeen, he totesivat, että aivan upea suunnistusmaasto on tuolla tarjolla. Pitääkö se paikkansa myöskin tämän Jukolan viestin osalta? No kyllä se pitää paikkansa. Ehkä maastoa tulee vaihtelevuutta lisää vielä Jukolan osalta, mutta uskon, että Jukolan viestin viejätkin ovat tyytyväisiä maastoon. Paljonko sieltä löytyy korkeuseroa yhteensä tuosta maastosta? No matalimman ja korkeamman paikan eroa löytyy 70 metriä ja yksittäiset nousut 40 metrin luokkaa, että kohtuulliset korkeuserot kumminkin. No kun tämä ratamestarin työ on tietysti nytten saamassa täyttymyksensä tässä, niin kuinka pitkään tämä urakka jatkuu tämän viikonlopun jälkeen vielä ratamestarilla? Toivottavasti saadaan ratamestarin osalta ensi viikon aikana suurimmat työt loppuun ja päästään loppuraportin kirjoittamiseen ja toivottavasti siihenkään ei mene kumminkaan montaa viikkoa aikaa, että saadaan kumminkin pöytä puhtaaksi. Eli että kun me kisavieraat täältä poistutaan, niin sinun työsi ei suinkaan lopu siihen? No ei se suoraan siihen lopu, että kyllä se vielä ensi viikkona tiiviinä jatkuu. Hyvä Marko, kiitoksia sinulle vierailusta tänne studioon. Mä tiedän, että sulla on jännittäviä hetkiä seurattavana. Me mennään nyt sitten tuonne selostamoon kuuntelemaan, kuinka kakkososuus Kärin osalta kulkee. No niin, Antero Viherkenttä odottelee kärkeä. Onko siellä edelleen Mikael Boström, Kalevan Rasti mahdollisesti, joko Jarkko Huovila on alkukilometreillä nostanut itsensä kärkiryhmään. Nämä ovat varmasti niitä mielenkiintoisimpia uutisia. No näinhän me täällä olemme tietysti ja odottelemme niitä mielenkiintoisia tapahtumia. Ja jos Mika Boström pystyy tosiaan pitämään tuommoista vauhtia kärjessä, niin sehän tietysti tietää Kalevan Rastille erinomaisia asioita. Mutta täällä nyt alkaa olla sellainen, että tämä on varsin pimeää. Eli siellä he vähän niin kuin matelivat tuossa edellisen osuuden lopussa jo pimeään kuusistoon ja kolkkona. Sitten seisoi siellä luonto ympärillä ja kelmeenä katseli kuu vähän alaspäin, niin siellä ne hyypiät huutelivat, mistä minä jo tuolla puhuin, ja se ei tarkoita Sami-hyypiää, vaikka tämä on hyypiö. Ja tuolla ja täällä korven kohdussa niin sitten seisoo hyvin eriskummallisen näköisiä haamuja, joten ei mikään ihme, että tässä ei kaikki ole ollut ihan sillä tavalla kuin etukäteen laskettiin, että tässä varmasti vielä jokunen pieni hetki menee ennen kuin niin pitkälle päästään, että nämä kaikki kärki-ihmiset tänne saapuvat. Ja tässähän on tosi pitkiä rastivälejä ja sellaisia varmasti nykysuunnistuskin kaipaa. Pitää olla mahdollisuus luukuttaa kovaa tai sitten pitää olla mahdollisuus löytää sieltä rastiväleiltä semmoista, joka auttaisi tätä asiaa reippaasti eteenpäin. Eli toisin sanoen oikeita reitinvalintoja ja taitavia suunnistajiahan tällä osuudella on ilman muuta. Taisin muuten edellisellä osuudella puhua Deltan kohdalla tuosta Mika Hernelahdesta. Mika Hernelahti on vasta tällä osuudella, se olikin Marko Loukkalahti, joka siellä vei ensimmäistä osuutta hetken aikaa kärjessäkin. Että korjataanpa se, ettei jäisi kenellekään väärää mielikuvaa tuosta asiasta. Tässä pitäisi kohta näkyä ensimmäisten valojen. Meillä on varoittaja tuolla hieman kauempana ja hän kertoi meille jo aikoja sitten, että ensimmäinen on tulossa. Ja nyt meillä tieto kertoo, että sieltä tulee ykkönen, eli sieltä tulee sitten Mika Hernelahti. Sitten sen jälkeen, kun Mikael Boström on ensin tullut ja kovaa tulee mäkeä alas. Ja näyttäisi, että siinä on ainakin juoksurytmi on erittäin hyvin päällä.
Ja aivan hetken kuluttua me sitten saamme tämän selville. Katsotaanpa vielä tätä. Kyllä, Mikael Boström siinä menee. Sitten tulee 2 seuraavaa, tulee varsin lähellä toisiaan. 3, eli Delta ja Miika Hernelahti. Ja 29 se oli tämä. Eli siinä oli sitten se seuraava joukkue. Ja sitten täällä tulee pakoon juosseita varoittajia jo aikamoinen määrä. Ja katsotaan vielä tuo ryhmä tuossa, joka on tulossa kohta. Jos siellä Jyrki näet näitä, niin kerropa huutele. 5, eli Vehkalahden Veikot, Vekman. 26, 20. Ja nyt taas pojat kirjaavat. 86 ja sitten kuuluu vierasta kieltä, itämaista kieltä jotakin. 43, 16 meni siinä. Ja sitten täällä pimeässä ei oikein pysty tarkkaan lukemaan. Sitten 6 menee siinä kuitenkin nyt Maalung. 33, 136. Ja nyt alkaa kohta olla sellainen tilanne, että meillä alkaa olla aika kiire seuraavaan paikkaan. Katsotaan vielä tuosta ryhmästä ainakin kärki. Siellä on nyt kulunut nimittäin 1.20, kun tässä menee todella iso ryhmä. 10 oli ainakin siinä mukana ja se oli Turun metsänkävijöiden joukkue. Ja sitten pojat tekevät lopusta selkoa. Me olemme valmiit siirtymään seuraavalle paikalle. No niin, otetaanpa sieltä näitä joukkueita. Kärjessä siis Mikael Boström, Kalevan Rasti, kuten hieman ounasteltiin, ja toinen tunnettu yömies Miika Hernelahti vie Deltan värejä toisena. Ja kolmantena tukholmalaisseura, tai pitää sanoa nakkalaisseura, koska se on heille tärkeää, UK Ravinen ja Per Åke Olsson. Vehkalahden Veikot noussut hienosti Janne Vekmanin voimilta. Saimme tiedon, että Jarkko Liuha oli aloitusosuuden ensimmäisellä rastilla ollut 4 minuuttia kärjestä. Hän puolitti tuon eron vaihtoon ja nyt Vekman on jo aivan kärkiletkassa, eli mitään hätää ei Veikoilla tällä hetkellä ole. Muita joukkueita, muun muassa Riisirasti, IFK Göteborg, tanskalainen Spring Cup UK Tiissaren, UK Denseln, Malung, OK Juttisuu ja sitten kärjessä vaihtanut Lahden suunnistajat ja Turun metsänkävijät. Arviolta toista minuuttia oli Tume jäljessä. Muitakin joukkueita siellä kävi. Mielenkiintoisinta oli ehkä se, että ainakaan Jarkko Huovilan numeroa ei tunnistettu. Joo, siinä varmaan noin 1,5 minuutin letka meni ja siinä joukossa ilmeisesti Jarkkoa ei vielä näkynyt. Maalungs, Tume näistä kärkijoukkueista oli mukana ja varmasti nyt kun tullaan tuohon seuraavalle kuvausrastille noin 21 minuutin kohdalle, niin sieltä sitten saadaan varmasti Jarkkokin kuvin ja nähdään miten tämä kehittyy, mutta aika lailla mukavasti tämä on lähtenyt suomalaisittain käyntiin ja kun siellä vielä on suomalaisittain todella hienoa se, että viime vuosikymmenen aivan parhaita yösuunnistajiamme Mikael Boström ja Miika Hernelahti nyt kahdestaan tuolla kärjessä. Juuri näin ajattelin. Eli mikäli nyt sitten vielä kävisi niin että hajonnat ainakin osittain olisivat yhteisiä, niin pojat voisivat jopa yrittää karkuun tällä osuudella, mutta vaikuttaa nyt siltä, että Kalevan Rasti ja Delta, niin kun kolmas osuus, eli tämä pitkä kuningasosuus alkaa, niin nämä suomalaiset ennakkosuosikit ovat erinomaisissa asemissa. Näin voisin jo ennakoida. Miika Hernelahti ja Mikael Boström ovat niin taitavia, hyviä, kokeneita suunnistajia, että en usko virheisiin, vaan uskon, että he ovat kärkiletkoissa mukana ja voi olla, että jopa kahdestaan karkumatkalla vielä tämän osuuden aikana. Hernelahden osuus vaihtui vielä tässä alkuviikolla vielä. Viikko sitten oli suunnitelmissa, että hän juoksisi Deltalle pitkää yötä, mutta viime hetken
vaihdon seurauksena hän on nyt toisella osuudella. Joo, ja sitten nämä norjalaiset tosiaan, meidän ennakkosuosikit Norjasta, Halden ja Kristiansson, niin 2.15, 2.45 perässä kärkiä. Se on hankala tilanne lähteä takamatkalta. Siinä on vähän kiireen tuntua, ja jos sitten vielä tulee pieniä virheitä tuohon alkuun, niin se tilanne voi olla hankalaa, mutta tosiaan nyt tällä rastilla niin tilanne selviää. Siinä se selviää. Olemme 4,1 kilometrin kohdalla ja puhutaan siis Sippu Jukolan toisesta osuudesta. Siellä on ehkä 2 lamppua ja 3. tulee. Muita ei näy, se ehkä viittaisi siihen, että tuo edellinen tilanne ei ole muuttunut, eli Boströmiä ja Hernelahtea ja Päroke Ulssonia. Voisi kuvitella, toista suunnasta tulee lisää joukkueita. Eli missään tapauksessa mitään ratkaisevaa irtiottoa tässä ei ole vielä tapahtunut. Ja tässä tosiaan taas hajonnat kokoontuvat yhteen ja Mika Boström siinä ottanut homman haltuunsa ja Miika perässä. Pieni ero tässä on. Selvästi Boström on tällä hetkellä kuitenkin käskijän paikalla. Kyllä. Ja mulla on pieni tuntuma tai ajatus siitä, että pojat jopa voivat koodeja toisilleen sanoa ovat hyviä kavereita ja ilman muuta pieni yhteistyö olisi tässä paikallaan. Halden, Huovila on nostanut Haldenin 4. Toinen kova norjalaisjoukkue Fredrikstad, Hiisirasti, Paan Kristianstad ja Vaajakosken Terät. Timo Joensuu myös juossut loistavasti ja tuo lupaa hyvää myös Terälle. Siellä muistetaan, heillä on aika raflaava juoksujärjestys. Joukkueen ykkösmies Jani Lakanen on laitettu jo 3. osuudelle. Pekka, onko Vaajakosken Terä tänään tämmöinen vanha Gillette-kaksikkoterä, että Jani nostaa ensin ja sitten velipoika Jonne leikkaa lopussa? No joo, pidetään peukkuja. Vaajakoskella on tosiaan epäonne ja Ikosen Pasi on pois pelistä, mutta uskon, että kärkikahinoissa ainakin 3 osuuden jälkeen ovat, eli Jani Lakanenhan juoksee siellä 3 osuuden ja johtaa tällä hetkellä maailman kappia, eli maailman paras suunnistaja siellä. Ja tosiaan Jarkko Huovilan alku on ollut todella mahtavaa, eli hän on juossut 21 minuuttia tähän väliaikarastille ja noin 1,5 minuuttia kovempaa kuin Miika Hernelahti. Ja toisaalta IFK Muuran Aleksei Bortnik on ollut jopa 3 sekuntia kiireisempiä. Esimerkiksi Iivo Kotamäki, Ikallisten Nouseva Voima ja Jukka Erkkilä Rajamäen Rykmentti ovat myös vetäneet aivan samoille sekunneille. Se on hyvin tyypillistä Jukolalle, että tuolla kärjessä on vaikea juosta osuuden nopeimpia aikoja, varsinkin pimeää. Ja varmasti näin nyt tulee käymään, että tämä Jukola ikään kuin luonteensa mukaisesti nytten alkaa kokoamaan näitä kärkijoukkueita omaksi ryhmäksi, eli tämän osuuden aikana varmaan noin 10 joukkuetta alkaa erottua muista ja siitä sitten pudotuspeli jatkuu pitkällä yöllä kohti aamua. Kristiansannin 2 on 50 sekuntia kärjestä, mutta se mikä meitä nyt tietysti kiinnostaa on joukkueen numero 4. Justain Mue ei ole leimannut vielä tuolla rastilla Nordic Meetingin eli tällaisen PMA-joukkueiden tapaamisen tämän keväinen voittaja. Ja Justain Mue oli juuri se mies, joka mähli Kristiansadin viestin Tiiumiilassa. Joo, ja nyt on aikaa kulunut yli 3 minuuttia. Turun metsänkävijät oli siellä hyvin mukana kuvioissa. Nyt on aikaa kulunut kohta 3,5 minuuttia. Olisiko näin, että yksi norjalaissuosikeista putoaa jo tässä vaiheessa pois pelistä, nimittäin 3,5 minuuttia yli kulunut. Ja olisiko tässä letkassa Kristiansson, eli numero 4? Hiihtosuunnistuksen maailmanmestari Matti Keskinarkaus
vie hauhun sisunviestiä siellä 83. Ja siinä. Vetää letkaa ja 3.50, ei mahdoton, mutta kuitenkin Nordbergille luvassa kuitenkin täysi työpäivä. Kyllä, mutta jos arvioidaan, että Nordberg on tällä hetkellä yksi parhaista maailmassa, niin kaikki on mahdollista, mutta toki sitten vastustajat ovat lähes samaa luokkaa. Jani Lakanen muun muassa, Øystein Christiansen Haldenista. Ja Kalevan rastilla on sitten Tommi Tölkkö, mutta ei mennä nyt vielä asioiden edelle, eli tässä on vielä toista osuutta pitkä matka jäljellä. Takavuosina useaan kertaan Jukolan Viestin voitosta kamppailut Reijo Mattinen leimaa reilu 4 minuuttia kärjestä ja seuran nimi tällä kertaa kasvattaja seura Joutsenon Kullervo. Kyllä, ja kun Christian Sandin joisten muuen aikaa katsotaan tälle rastille, niin lähes 3 minuuttia hitaammin on juossut kuin esimerkiksi Jarkko Huovila. Ja se ei tietenkään selity hajonnalla, vaan siellä on kyllä pummattu. Eli aivan sama toistui kuin tuossa ensimmäisellä osuudella, että heti alkukilometreillä tapahtui. Kyllä. Ja tällä osuudella niin tämä on vähän lyhyempi kuin tuo ensimmäinen pätkä. Ja tässä ehkä suunnistuksellisesti ei ole niin vaativia rastivälejä kuin ensimmäisellä osuudella oli, mutta toisaalta sitten tämä pimeys nyt sitten on se haaste. Katsotaanpa hieman, minkälaisten varusteiden kanssa nämä suunnistajat tuolla metsässä liikkuvat. Deltan suunnistusjoukkueen Miika Heinälahdella on vielä osuus edessä, mutta ennen kuin lähdet tonne pinkomaan, niin kerropa, mitä siellä maastossa sitten tarvitaan oikein päälle? No, päälle tarvitaan suunnistukseen sopiva asustus. Jos nyt lähdetään tuolta alapäästä liikkeelle, niin suunnistuskengät. Täällä on nappulat, joissa on sitten tommoset kovametallinastat nappuloiden päässä. Toiset juoksee nappuloilla, jos ei ole noita nastoja, mutta se on aika harvinaista nykyään. Sitten näitä löytyy kaikenlaisia malleja. Mä tykkään itse tämmöistä vähän polven alapuolelle tulevista suunnistushousuista. Materiaali on tämmöistä sitkeätä, kevyttä, semmoista, joka ei vety. Nämä on vähän käytetymmät, näissä on taistelun merkkejä jo. Ja sitten kun on tämmöiset lyhkäisemmät housut, niin sitten on pitkät, polvipitkät sukat. Suunnistussukista puhutaan, missä on vähän tämmöinen vahvike tuossa edessä. Tänäkin koittaisi pysyä vähän ehjempinä siinä sitten. Sitten suunnistuspaita, taas semmoista materiaalia tärkeää, että ei ime kaikkea kosteuttaa itteensä, että on kevyttä ja semmoista, että ei nyt ihan joka risusta repee rikki ja päässä on tommonen hassu hökötys. No, päässä on hassu hökötys, joka on näissä pimeämmissä kilpailuissa tarpeen, eli otsalamppu. Tuosta kun nappaa kytkimen päälle, niin maailma valkenee. Päässä on sitten toinenkin hassu hökötys. Tässä tämmöinen pikkulamppu siltä varalta, että jos tähän tulee joku vika. Tässä on siis tässä isossa lampussa piuha menee selkään, jossa on sitten akku. Et jos johonkin väliin tulee joku vika, niin sitten tarvitaan varalamppua ja se on sitten tässä tämmöinen minimalli. Sitten joka toki ei kauhean pitkälle siellä metsässä näy, mutta sillä näkee karttaa lukea ja näkee juosta, että se voi pelastaa sitten kiperän tilanteen. No, sitten edelleen sormet täys vempeleitä. Sormet täys vempeleitä. Kompassi. Itse käytän tämmöistä peukalokompassia. Tämä on vielä tästä tämmöinen virtaviivaistettu malli. Normaalisti tässä menee tuommoinen vimpstaaki tonne noin, jonka mä sahaan pois tuosta noin omien mieltymyksieni mukaan. Sitten tästä voin näyttää, että tätä mä en itse kanna koskaan mukana. Siis tämä on perinteisemmän mallinen kompassi, niin sanottu levykompassi, jota myös monet käyttää, mutta itse siis olen jo 15 vuotta käyttänyt tätä peukalomallia, joka on tuossa, kun kartan ottaa käteen, niin se on koko ajan siinä kartan päällä. Sitten on tämä vehje, joka on semmoisen 10 vuotta reilut ollut suunnistuksessa mukana. Eli tämä on nyt semmoinen elektroninen leimauspalikka. Metsässä on vastakappaleet tälle ja tämä vaan lyödään siihen palikkaan ja tähän rekisteröityy sitten sähköisesti leimausjälki ja kellon aika tai aika startista
paljonko on mennyt siihen, kun on leimannut. Eli noilla pärjää Jukolan viestit. No ihan näillä ei pärjää Jukolan viestiä, että kartan vielä tarvitsee, niin sitten Sit on kaikki. Joo, sitten on kaikki. Sitä ei saa ennen kuin metsään lähteessä, mutta Jep. sitten ollaan hyvällä liikkeellä. Kiitoksia paljon. Kiitos. Ja juuri hommansa suorittaneena tässä on sitten mielenkiintoinen, nimittäin Puhakan Laurin perilliset ykkösjoukkueesta. Ja Timo Puhakka, ensinnäkin tämä Puhakan Laurin perilliset, ketkä tässä joukkueessa mukana ovat? No, tässä ovat meidän suvun suunnistuspäät, eli serkuksia ja isän puolelta veli ja veljenpoikaa ja siskonpoikaa, että ihan suvun voimilla lähdetty liikkeelle tässä. Ei ihan 7 veljestä, mutta vähän siihen suuntaan. Ei, mutta siihen suuntaan kumminkin. Idea päässä siihen. Onko tämä teille tämmöinen jippo vai onko tämä ihan oikeasti kilpailua? Tämä on vähän siitä ja väliltä, että nyt lähdettiin mukaan tällöin. Aina ollaan seurojen mukana menty, mutta nyt kun päästiin suvun kanssa ja tuttuja maita tässä ja mukaan sitten sillä lailla. Ja suunnistajia olette siis kuitenkin? Pääosa suunnistajia, että 1-2 vähän heikompaa, mutta nekin tulee mukana, kunto sitäkin kovempaa sitten. No tässä sitten sukulaiset ovat suunnistamassa, mutta onko tässä teillä sitten kannustusporukoita myöskin sukulaisia paljon mukana? Totta kai löytyy kannustusporukoita, että eihän tästä, tämä on perilliset ykkösjoukkueet, että katsotaan ensi vuonna tuleeko se toinen joukkuekin siinä. Mutta kunnia tehtävä saada olla ykkösjoukkue. Kyllä, ehdottomasti. Ykkös- ja ainoa joukkue. Kyllä. Minkälainen sinun suunnistuksesi tänään oli sitten? Ihan hyvä, että muutama pummi tuli siinä, pari pahempaa, mutta olen kyllä tyytyväinen tähän harjoittelumäärään. Että tosi mukava oli käydä tuolla metsässä ja hyvä rata. Minkälaisella ikähaitarilla tässä olette sitten? Aika laajalla, että kyllä tästä 20 vuodesta tuonne 60 löytyy noin. Ja kaikista nuorin pistettiin ykkösosuudelle? Totta kai. Miten niin totta kai? Se oli aivan selvä valinta. Nuorimmat kärkeen. Ensi vuonna saattaa olla vielä nuorempiakin mukana. Eli tästä tulee jonkinlainen perinne? Kyllä. Hyvä. Ei muuta kuin peukkuja sukulaisille. Kiitos. Ensimmäisen osuuden keskeyttäneistä listalta löytyy... Antero Viherkenttä on valmiina maastossa. Saamme selvyyttä tilanteeseen. Ovatko Kalevan Rastin Mikael Boström ja äsken kuvissa varusteita on esitellyt Deltan Miika Hernelahti edelleen kaksin kärjessä. Mietitystä on se, että Vehkalainen Veikkojen joukkuetta numero 5 ei ole saatu tuonne toisen osuuden ensimmäiseen väliaikapisteeseen, mutta tässähän on olemassa myöskin se mahdollisuus, että mennään Anterolle. Näin tässä ollaan valmiina ja valoja kyllä näkyy täällä, mutta edellisellä aamulla viestimiehiä taitavat nämä. No niin, nyt tässä katsotaan, nyt saamme sitten ilmeisesti selville, että onko tässä edellisen osuuden juoksijoita, vähän siltä näyttää. Ainakin vauhdista päätellen näin on kyllä, siinä menee vielä ykkösosuutta, mutta menee ihan reippaasti juosten kuitenkin tässä kolmikko, joka rinnakkain taittaa taivaltaan ja ei heillä tunnu siinä mitään pahempaa hätää missään nimessä olevan. Kyllä se ihan oli kuitenkin juoksevan etenemisen näköistä, ei siinä voi valittaa. Ja tämä on sellainen paikka, jossa on jälleen tämä viitoitus, josta olemme aikaisemmin puhuneet. Viitoitusta tässä on sellainen 200 metriä ja nyt siellä vilkkuu sitten juuri siinä suunnassa, josta kärki tuli edellisen kerran valoja. Tuolla on hauska katsella tuonne vasten taivaanrantaa tai oikeastaan taivaanrannan viereen vähän sillä tavalla, että siellä on juoksijoita on näkyvissä ja nyt laskeutuvat sellaista tahtia, että jos tuo on kärki, niin silloin tuntuu kaikki hyvältä, mutta sitä on vielä vaikea tässä oikeastaan mennä sanomaan. Tässähän on tämmöinen avarapelto sillänsä. Ja nyt näyttää siltä, että nyt tulee aika paljon joukkueita yhtä aikaa, tai siis juoksijoita yhtä aikaa. Heidän numeroistaan meillä ei ole vielä sen kummempaa aavistustakaan. Ja niitä numeroita onkin aika vaikea nähdä. Nyt tulee paljon ja tulee aika kovaa. Nyt voimme oletella, että tässä voisi jotakin tällaista ratkaisevan tuntuistakin olla tälle osuudelle. Mutta mene ja tiedä. Mutta minä luulen, että tämä on tätä kolmonen, eli Miika Hernelahti on siellä.
Vehkalainen Veikot, siellä on Janne Vekman myöskin hyvin. Katsotaan, kun ne tulevat tähän meidän kohdallemme ihan tarkkaan. Sitten tulee myöskin Kalevan Rasti Mikael Buström. Taisi olla kakkosen Jarkko Huovilakin, jos olen oikein kuullut. Mutta nyt yrittää Jyrki katsoa parhaansa mukaan. Minulla ei ole sitäkään mahdollista ihan niin tarkkaan katsoa, mutta kolmonen eli Delta, siinä meni Miika Hernelahti. Sitten ei nähden numeroa, sitten Viitonen, Vehkalahti, Vekman, 31 on seuraava, 23 ja niin edelleen, 26, 70 ja nyt menee ykkönen, Kalevan Rasti, ei ole paljon mitään kärjestä jäljessä, ihan hyvältä näyttää, 4, 2, 18, 20 ja sitten tulee taas joku, joka haluaa pysyä tuntemattomana, kätkee numeronsa. 10 on sieltä tulossa ja se on Turun metsänkävijöiden Harri Poutiainen. 85, 210, sitten tulee 9, Tampereen Pyrintö, Hannu Saarijärvi. Ja nyt sitten 39 ja sitten vielä 1 tästä letkasta. 22 oli siinä letkassa mukana ja 43. Siinä tuo on. Tässä ei näy yhtään enempää, eli tämä riittänee tältä kohtaa. Enempään emme pysty, kun ei ketään tule. Eli nopea kertaus vielä tuosta Antero Rastilta. Miika Hernelahti, Delta kärjessä, Vehkalainen Veikot ja Janne Vekman. Sitten mielenkiintoinen tanskalaisjoukkue Farum Tiisvilde on noussut sinne mukaan ja siellä on myös joukkueen numero 23. Ja katsotaanpa mitä tietokone antaa, se on IFK Muuras UK. Noista suosikkijoukkueista siellä oli myös Turun metsänkävijät, Vaajakosken Terä, Tampereen Pyrintö, Kalevan Rasti, Halden, eli Christian Sandon edelleen ainut, jota ei vielä tuohon Rastille kuulunut. Kyllä, ja aika lailla käsikirjoituksen mukaisesti tämä tuntuu etenevän. Turun suunnistajat on pudonnut, Maalungs on pudonnut ja sitten tietysti tämä Christian Sandon. Siinä oli muutamia joukkueita, jotka peittivät numeroita tai jota ei saatu selville, että siinä saattaa olla myös näitä mukana. Mielenkiintoinen joukkue on tuo tanskalaisjoukkue Farum Tiisvilde, mielenkiintoinen nimittäin sen takia, että kolmannella osuudella heillä on todella raudanluja mies. Chris Terkelsen, joka voitti vuonna 1998 maailmancupin suunnistuksessa ja sen jälkeen ajoi itsensä niin sanotusti monttuun, eli yliharjoitteli ja nyt on tehnyt paluun maailman huipulle, on aivan maailman huipulla ja todellakin yksi suurimpia ennakkosuosikkia syksyn ja maailman parhaita yösuunnistajia ja nytten mainoksiin ja ennen kuin Chris Terkelsen päästetään irti. Ja Jukolan kylä elää edelleen vahvana täällä käynnissä Sippu Jukolasta tällä hetkellä toinen osuus. Merkittävä osa huippujoukkueita on kasaantunut tuonne kärkiryhmään. Emme tiedä tällä hetkellä mikä on ehkä suurimman suosikin Kristiansans UK:n tilanne. Viimeksi kun heistä kuulimme, he olivat 3 minuuttia 50 sekuntia kärjestä jäljessä. Ja saamme kuvaa taas täältä aukolta, emme ole siis Rastilla ja täällä on myös näitä turistijoukkueita vielä ensimmäiseltä osuudelta saattaa olla sotkemassa, mutta kun näitä lamppuja on nyt näin monta, niin voisi ehkä uskoa, että tässä on kuitenkin toisen osuuden kärki. Saattaa olla ja tässä on nyt tosiaan jälleen kerran hajontaa ja voi olla, että osa kärkijoukkueista tulee kuvaruudun vasemmasta alareunasta ja osa menee sitten tuolla oikealla. Tämä on sitä kiiltomatoa ja erittäin vaikea paikka ohitella. Maastopohja on hankalaa ja siinä mennään yleensä sitten kiltisti jonossa
kunnes sitten taas maasto aukeaa. Ja se on varsin pitkää aluskasvillisuutta, että käytännössä vain tuo lampun valokiila heiluu heinikon yläpuolella ja aurattua maastoa, eli hyvin hankala arvioida montako joukkuetta tuossa on, mutta voisi ehkä heittää, että ainakin 10. Joo, ja sitten vielä kun luettelet siitä joukkueiden nimet, niin pullakahvit tulee vai? Kyllä. No kyllä, siinä on ainakin Delta. Vehkalahti. Kyllä. Kalevan Rasti, Halden. Ja täältä tosiaan eri hajontaa tulee tässä. Ja pystyykö juoksutyylistä jotakin päättelemään? Arvata aina voidaan. Olisiko voinut olla Vehkalahti ja Janne Vekman? No, ehkä liian rohkea arvaus. Ja tosiaan heitä odotellaan seuraavaksi sitten noin 10 minuutin päästä, vajaan 10 minuutin päästä meidän varsinaiselle kuvausrastille. Ja nyt tässä on sitten muutama 3-4 rastia, riippuen vähän hajonnasta, niin välissä. Ja ehkä se kaikkein vaativin pätkä juuri nyt tälle toiselle osuudelle on käsillä, ja tässä voi tapahtua. Nyt yö on kaikkein pimeimmillään. Ja tuossa on pienipiirteisiä rasteja rinteessä. Täällä on tässä maastossa muutama komea mäkialue ja siellä käyrä tekee pientä mutkaa ja sinne sitten rastit kätkeytyvät hyvin ja yöllä pieni herpaantuminen, niin äkkiä tulee minuutin virhe. Valot loppuivat tuosta hakkuaukolta, eli letka katkesi, mutta eivät lopu tästä kilpailukeskuksesta. Siinä vaihtoa odottelevia kilpailijoita. Pekka, äsken oltiin tuossa hyvin vaikeakulkuisella hakkuaukolla ja nyt siihen oli muodostunut ne ensimmäisen osuuden juoksijoiden tekemät urat. Mikä on urien vaikutus suunnistukseen ja nimenomaan yöllä? No toki helpottaa paljon ja sehän on niin kuin Jukolalle luonteenomaista, että ne radat, jotka ovat hajontoja keskenään, niin kuin tässä nyt alkuosuudet ovat, niin sinne muodostuu näitä edellisten osuuksien uria ja ne nopeuttavat tätä juoksemista ja varsinkin yöllä sitten juuri sen kulkuran hakeminen on hankalaa ja siinä urat auttavat, mutta toisaalta urissa on se ongelma myöskin, kun lähestytään hajontarasteja ja urat haarautuvat ja siitä sitten pitää osata valita se oma rasti ja oma ura ja niihin uriin ei aina kannata luottaa, että ne voivat myös tehdä kierroksia ja kaarroksia. Ja näistä uristahan paljon puhutaan Jukolan yhteydessä, että ne on aika voimakkaat 1300 Jukolan veljestä juoksevat metsässä ja sinne tulee polut, mutta jo noin vuoden kuluessa niin lähes kaikki jäljet ovat maastosta hävinneet, eli luonto uusiutuu hyvin nopeasti. Kyllä, ja esimerkiksi Vierumäellä aikoinaan 80-luvun puolivälissä kovasti keskusteltiin siitä, että voiko tämmöistä suunnistajamäärää päästää näin lähelle Vierumäen urheiluopistoa. Ne urat, mitä siihen muodostui, niin käytännössä seuraavana kesänä siinä kasvoi nätissä rivissä jo männyntaimi. Joo, kyllä näin, että suunnistajat eivät jätä jälkiä maastoon. Ja kaiken kaikkien tämä ympäristönäkökulma huomioidaan kokonaisvaltaisesti suunnistuskilpailussa, ei ainoastaan kilpailukeskuksessa, vaan myös sitten tämän maaston käytön suhteen, niin huomioidaan monia asioita. Ja Matti Viitanenkin on onnistunut löytämään tällaisesta ihmismäärästä yhden haastateltavan, ja kuvassa näkyy olevan Jani Lakanen. Niin, Hannu Varko arvasi heti oikein, että Jani Lakanen haastattelussa tuntee vielä miehen kovia tykkejä kolmannella osuudella. Miksi Jani Lakanen kolmannella? No kyllä siihen on lähinnä se syy, että mä tänä vuonna halusin ehdottomasti juosta tämän osuuden, että mä uskon, että tämä tulee olemaan yksi viestin ratkaisevimpia osuuksia ja vaikka tuossa nyt aika tasasta vielä näyttää olevan, niin mä voisin veikata, että kolmannen osuuden jälkeen erot on aika isoja. Ja nimenomaan sen takia, että Jani Lakanen juoksee siellä kovaa.
No varmasti mä oon yksi niistä, jotka pitää siellä vauhtia, että se on kyllä ehdottomasti tarkoitus tehdä tosi hyvä suoritus tänään ja mulle tää on ainutlaatuinen tilaisuus, että ensimmäistä kertaa on juoksemassa Jukolan yötä, että aina on juossut niin kuin 4. osuudesta eteenpäin ja viime vuosina lähinnä ankkurina. Tällä kertaa siis pitkällä yöllä ei katsella eikä pidetä semmoista letkajenkkaa ja kimppakivaa. No ei ole tarkoitus kyllä ainakaan vaihdella koodeja, että kyllä mä lupaan tarjota kylmää kyytiä. Antti Anttonen aloitti hyvin, eli siellä 27 minuutti 50 kärjestä. Timo Joensuu tällä hetkellä edellisellä varmalla väliajalla 9. ja semmoinen puoli minuuttia kärjestä. Minkä näköistä lähtöpaikkaa odotat? No mä odotan just sellaista sopivaa taka-ajoasemaa, että uskon, että Timpe hoitaa tosi hyvin ton osuuden lopun ja siinä saattaa olla korkeintaan se 2 minuuttia eroa kärkeen, että siitä on hyvä lähteä tuolle 3. osuudelle ja se oli tosi hienoa, että Anttonen hoiti tuon aloituksen hyvin, että joutui tässä aika lailla niin kuin viime tipassa siihen tiukkaan paikkaan ja teki kyllä miehen työn. Terve menoa antamaan kylmää kyytiä. Kiitos. No niin, analysoidaanpa hieman lisää tätä miestä, joka siis johtaa maailmankappia tällä kaudella ensimmäisen kierroksen jälkeen. Ja Jani oli myös itse halukas siirtymään nimenomaan totutulta ankkurin paikalta näille aikaisemmille osuuksille. Ja yhtenä syynä on se, että Jani ei ole kokenut tätä hieman erikoista vuorokauden ajankohtaa omakseen, milloin ankkuriosuus on. Hänen on ollut vaikea nukkua kunnolla ennen kilpailua ja tämä on varmasti monella muullakin kilpailijalla ongelma. Joo, se on suuri haaste. On käytännössä mahdoton nukkua ennen kilpailua ja sitten tosiaan yöllä pitää aloittaa verryttely ja sitten tosiaan kuuden aikaan maastoon, niin se ei kaikille sovi. Ja Jani on tosiaan kokenut, että se ankkuriosuus ei hänen elimistölleen ainakaan tähän mennessä ole kovin hyvin sopinut, mutta toisaalta tämä on nyt varmasti enemmän on Deltan taktiikkaa. Terän taktiikkaa. Anteeksi, nyt puhuin Jani viime vuoden seurasta, eli Vaajakosken Terän taktiikkaa ja niin kuin todettiin, niin kärkijoukkueet panostavat tälle pitkälle yöosuudelle ja Janin sanoja voidaan lainata, eli ratkaisuja tulee tapahtumaan seuraavalla osuudella, sen verran laadukasta porukkaa sillä pätkällä on. Viime vuonna Jani juoksi Deltalle ankkuriosuutta ja siirsi itsensä ikään kuin uudelle aikavyöhykkeelle viimeisen viikon aikana, heräsi joka aamu tuntia aikaisemmin ja teki harjoituksia juuri siihen aikaan, kun tuota juostaan. Mielenkiintoinen asia tähän aikaerokysymykseen on se, että suursuosikki Kristiansand UK:n 5 kovinta syömähammasta olivat Japanissa harjoittelemassa seuran harjoitusleirillä. Japanissahan juostaan elokuussa suunnistuksen MM-kisat ja pojat olivat viikon leirillä ja palasivat sieltä vasta viikko ennen Jukolaa. Mitä uskot, ovatko he jättäytyneet tuohon Japanin aikaan täksi viikoksi vai mikä on tilanne Rostrupin ja kumppaneilla? No ei se varmasti se aikaero enää vaikuta, mutta ehkä se kertoo tämän porukan tavoitteista, eli he haluavat voittaa seurajoukkueena maailmanmestaruuden ja ehkä tämä Jukola ei ole niin tärkeä tälle porukalle. Tunnen Jörgen Rostrupin hyvin, hän asui aikoinaan Turussa ja voitti muun muassa Tampereella silloin maailmanmestaruuden ja hän on nimenomaan henkilö, joka panostaa kaikkensa henkilökohtaisiin kilpailuihin ja uskon, että seurakaverit seuraavat Jörgenin esimerkki, eli Jörgen on tämmöinen esikuva tässä Kristiansands joukkueessa ja ehkä tämä Jukola ei heille ole sellainen prioriteetti numero 1 niin kuin se monelle muulle joukkueelle on. Ja tuo Kristiansandin leirihän nyt ei aivan 100% onnistunut. Ykköstähti Anders Nordberg Frankfurtin lentokentällä välilennon aikana huomattiin, että passi on mennyt 2 kuukautta sitten vanhaksi ja siinä piti päivä sitten harjoitella Saksanmaalla ennen kuin saatiin suurlähetystä kunnon leimaa passiin. Ja tämä mainittu Anders lähtee nyt sitten Jania
tavoittelemaan ehkä noin 3 minuutin takamatkalta ja haastava tehtävä, mutta tosiaan niin kuin maailman parhaita suunnistajia nähdään nyt tällä 3. osuudella ja luotan kyllä Janiin, että Janihan on nimenomaan taitosuunnistaja, suunnistusajattelun mestari, loistava keskittyjä ja parhaimmillaan lyömätön ja Jani haluaa voittaa Jukolan. Janille Jukolalla on erittäin suuri merkitys ja uskon, että hän on latautunut tähän niin hyvin kuin suinkin taitaa. Janin entisessä seurassa Deltassa, joka myös on edelleen tässä kärkikahinoissa hienosti mukana. Puhutaan Deltasta myöhemmin lisää, eli siirrämme tässä vaiheessa metsään, siellä alkaa tapahtua. Ja nyt tosiaan ollaan jälleen metsärastilla, jossa on lyhyt rastiväli ja tämä väliaika tulee sitten täältä jälkimmäiseltä rastilta. Eli ensin käydään tuolla hakkuaukolla leimaamassa kumpareiden välissä ja sitten noustaan pienen mäen päälle ja siellä sitten kalliokumpareilla on tämä meidän online-rastimme. Ja todella jännittäviä hetkiä eletään. Tämän jälkeen on yksi rasti ennen viimeistä rastia, pitkä väli toiseksi viimeiselle ja tätä ennen, niin kuin totesin, niin on ollut ehkä tämän osuuden vaativimmat rastit ja hajonnat ja ehkäpä jotain on tapahtunut. Mutta luotetaan edelleen Miika Hernelahteen uunituoreeseen tohtoriimme ja sitten myöskin Miikka Puuströmiin. Hernelahti työskentelee lastenklinikalla lääkärinä. Ja väitteli verenpaineesta, että miten lienee Miikan verenpaine tällä hetkellä kohdillaan. Ja sieltä yksinäinen lamppu. Tyylistä päätellen Miikka Puuström tai Miika Hernelahti. Ja nyt otamme kisan, kumpi tunnistaa miehen ensiksi. Minä sanon, että se on Jarkko Huovila. Se voi olla, joo. Vauhdikkaasti tulee ja tässä tosiaan tulee hyvin esille tämä yön pimeys ja tuo lamppu, sitä voi verrata mopon valoon, että se näyttää kyllä erinomaisen hyvin tuolla maastossa tietysti kartan ja myös tämä ympäristöön. Muuras, jälleen IFK meidät Muuras. yllätettiin. Aleksei Bortnik, joka oli jo alkuosalla rataa pitänyt kaikkein kiivainta tahtia, jatkaa hienoa menoa. On täydellisen vieras nimi minulle tämä kakkososuuden viestin viejä, mutta itseluottamus on miehellä ainakin kunnossa. Siinä on Huovila. Jarkko, 18 sekuntia. Tosiaan nämä nuoret venäläiset, niin meidän pitää... Ja nyt on tärkeitä hetkiä elämme, koska Huovila on päässyt irti Boströmistä ja Hernelahdesta. Ja kilpailun todellinen kärki, jos ajatellaan voittokamppailuja, niin on tietysti Halden, että IFK Muuralla ei ole jatkossa mahdollisuuksia. Lisää joukkueita saapumassa rastille. Se voisi olla myös Vehkalahden Janne Vekman. Joo, nyt varmasti tulee tämä Eroa tulee noin minuutin verran Huovilaan. Kyllä, ja siellä on Öysten Kristiansen, norjalainen maajoukkue mies. Hernelahti ehkä juoksutyylistä päätellen vetää tätä letkaa. Kyllä. Ja Tume taitaa olla siinä, olisiko... siellä on Harri Poutiainen. Harri Poutiainen. Ei, se oli Faarumin musta, ja siinä meni Boström myös. Dan Christian Stad, Ikaalisten nouseva voima ja Iivo Kotamäki jatkaa hyviä esityksiään. Hiisirasti, Ravinen, Söderteli Nykvarn 2, Lapua Virkiä, IFK Göteborg, Angelime Ankkuri, Terä on siinä, Jani Lakasella hyvät asemat lähteä pitkälle yölle. Rasti Kurikka, Leksans ja siinä on Vehkalahti, Janne Vekman, Tampereen Pyrintö. Tämä porukka ei ole menettänyt vielä mitään, mutta Christian Sand ei ole onnistunut nousemaan tähän, pitäisikö sanoa, pääryhmään. Ja suosikkimme Turun metsänkävijät puuttuu myös joukosta, eli miehet mustissa ovat nyt jääneet hieman jälkeen. Myös toinen turkulainen
suosikkijoukko Turun suunnistajat antaa nyt ehkä vähän liikaa periksi, vaikka seuraavalla osuudella onkin maailmanmestari Janne Salmi. Eli joukkue numero 4 on ehkä se, joka tässä nyt eniten kiinnostaa. Valko, vihreä, punainen paita on Kristianssons UK on Justain muuella päällä. Ja tämä kausi ei ole kyllä näiden suurviestien osalta muualta sujunut millään lailla onnellisten tähtien alla. Joo, jos vertaa Kristianssandin ja Haldenin harjoittelua joukkueena, niin Haldenhan panostaa viikkoharjoittelussaan viesteihin, mutta Kristiansand, kuten on monta kertaa todettu, niin enemmän tähän henkilökohtaiseen tekemiseen. Ei, siinä on tume. Siinä meni miehet Poutiainen, mustissa. UK Roslagen, Tukholman pohjoispuolelta. 3 minuuttia reilusti miehillä kärkeen. Viimeksi, kun kuulimme Justain muuesta, hän oli 3.50 kärjestä. UK Orion. UK Orion on joukkue, jota kannattaa Itävallan seurata. armeijan joukkue. Haakarspoikkarina oli siinä Rajamäen rykmentti, Rastivarsat, Maalung, Stura Tuuna, Gävle, MS Parma, Lynx ja nyt alkaa yhtenäinen joukkue. Kristiansand 2, Hellas, Västerås, Orient Bekkelaget, IFK Umeå. Heillä on hyvä mies lähdössä myös pitkälle yölle Peter Hemmyr. Samoin Sibbo Varjarnalta pitkälle yölle lähdössä PM-kisoissa kansainvälisen läpimurtonsa tehnyt Jörgen Wikholm. Tämä Maalungin joukkue, siitä sananen, eli heillä on seuraavalla osuudella Tobias Newborn, joka on mainittu monta kertaa Ruotsin parhaaksi yösuunnistajaksi, mutta takamatka on 3.40. Siinä on TUS. Uskon, että nousi. Turun suunnistajat ja Jaakko Järvistö. Siinä kävi myös vanha herra Timo Karppinen, Jukolassa monesti juhlinut mies SK Pohjantähden tällä kertaa kakkososuudella. Ja Kristiansand ei ole saanut tuota korjausliikettä aikaiseksi tällä toisella Kaan-osuudella. Joo, nyt näyttää kyllä 5 siltä, minuuttia tulee täyteen. että Kristiansandin peli on pelattu. Eli ensimmäinen joukkue on kärkisuosikeista nyt ulkona, näin voidaan todeta. No ei nyt vielä lyödä nauloja arkkuun, siellä on kuitenkin Anders Nordberg ja 13 kilometriä matkaa korjata tilannetta. 2 lamppua. Saapuu 9,5 kilometrin kohdalle. Pyrinnön 2. Tampereen Pyrinnöstä siis kysymys. Ja Paimion Rastin 2. Ja tosiaan tämä pitkä yö kaittuu siten loppuaan kohden aikoinaan, että päivä valkenee ja perinteisesti Jukolassa ei enää sen jälkeen kiinniottoja juurikaan tapahdu, eli tämä 3. osuus tulee olemaan hyvin ratkaiseva ja ne joukkueet, jotka ovat silloin kärjessä, niin tulevat taistelemaan tämän vuoden Jukolan viestin voitosta ja Kristiansandia ei näy, ei kuulu. Se mikä tässä nyt on ehkä se suuri kysymys, ajatellen tuota pitkää yötä, niin pääseekö Øystein Kristiansen sinne yksin ja mikä tulee olemaan ero tähän kovaan taka-ajavan ryhmään, josta löytyvät esimerkiksi Panu Piiparinen, Chris Terkelsen, Tommi Tölkkö, Jonare Myyren, Petri Saari, Erik Engstrand, Jani Lakanen, Simo-Pekka Finkke, Manu Mutka ja niin poispäin. Tobias Newborn, ehkä Ruotsin paras yösuunnistaja ja myös Johan Ivarsson, vanha herra, on pääsemässä ihan hyviltä asemilta matkaan. Siinä on nytten Kristiansand 6.55, eli Mue on kyllä hieman toistamassa tuota Tiumilan kuviota. Ei nyt aivan niin isoa virhettä kuin silloin, mutta joka tapauksessa suoritus on ollut tahmea koko osuuden ajan, eli useita pikkuvirheitä on tullut. Joo, varmasti näin, ja se on tyypillistä suunnistuksessa, kun se rytmi
katoaa tai jos sitä ei saa päälle, niin se sitten vaikuttaa jatkuvasti. Tulee pieniä virheitä ja keskittyminen on vaikeaa ja se ei ole hallittua se eteneminen ja tavallaan se kumuloituu se aika pikkuhiljaa. Kärjessä siis Aleksei Bordnik, IFK Muuras UK, joka oli käyttänyt tälle rastille 53-59. Samalla kun näimme jo tuota kolmannen osuuden seurantaa, se on pitkä osuus, eli seurantaa saamme myös hieman taajempaan. Ja Jarkko Huovila on ollut 44 sekuntia Bordnikia hitaampaa ja näiden miesten vauhdista kertoo se, että esimerkiksi Miika Herrinlahti on ollut lähes 4 minuuttia Bordnikia hitaampi, vaikka Miika on koko ajan ollut hyvin tuossa aivan kärjessä. Joo, kyllä Jarkko tekee taas kerran sitä työtä, mitä varten hän Haldenissa on, eli on ratkaisemassa Haldenille. Ei vielä voittoa tietenkään, mutta ratkaisemassa ainakin sitä, että erinomaista asemista pääsevät pitkälle yölle. Jarkkohan on monta kertaa karannut ja todellakin sitten jälkikäteen on voitu todeta, että kisa ratkaisi Jarkon juoksun. Tosin nyt tilanne ei ole niin selkeä ja se on tietysti tämän seurannan kannalta erinomainen asia. Eli porukka pysyy vielä suht hyvin kasassa. Sitten taas kun katsotaan sijoja 30 eteenpäin ja noita osuusaikoja, niin ne ovat hyvin samanlaisia peräkkäisillä miehillä, eli käytännössä noilla sijoilla on ehkä menty aika samoissa letkoissa ja mitään suuria muutoksia ei ole tapahtunut. Niin siellä muun muassa tämä Christian Sandin Joste Mue on käyttänyt tunnin, eli 5-6 minuuttia. On jopa lähes 7 minuuttia nopeampaan. Kyllä, että virheitä on tullut pitkin matkaa koko ajan ja tosiaan tämä ei ole helppo tehtävä Anders Nordbergille. Toisaalta tilanne on nyt heillä se, että kaikki tai mitään. Yleensä se ei toimi suunnistuksessa sellainen asenne, että se vaan sitten kostautuu, mutta kuten totesit, niin ei vielä lyödä nauloja arkkuun, ei kenellekään. Odottelemme jo toista vaihtoa ja siinä ensimmäinen juoksija on ja juoksutyylistä päätellen se on Jarkko Huovila. Halden Ski Club. Vai onko siinä kuitenkin Andreas Johansson? Anteeksi, Aleksei Bordnik, hyvin samantyylinen juoksutyyli näillä miehillä. Eli Martin Johansson on lähdössä sitten kolmannelle osuudelle. Varsin komea suoritus, mies pystyy pitämään tuon niukan etumatkan myös näillä loppukilometreillä. Ja tämä Martin Johansson on Ruotsin näitä lupaavia nuoria huippusuunnistajia, on nuorten maajoukkueessa ja ollut pitkään ja nyt sitten ottanut myös paikan aikuisten maajoukkueessa. Kari Arposen ääni kuuluu taustalta, että hyvä Jarkko, loistava. Ei, se oli kuitenkin Huovila. Eli siinä oli todellakin, Huovilalla ei ollut tuo seurapaita päällimmäisenä, vaan siinä oli joku liivin tunnistit aivan oikein juoksutyylistä. Ja nyt on se mielenkiintoinen kysymys, että kuinka paljon näihin seuraaviin huippujoukkueisiin on onnistuttu repimään eroa. Onko siinä Farum Tiisvilde? Siltä vaikuttaa. Rune Olsen lähettää siis matkaan Chris Terkelsenin todellisen yökuninkaan ja Tekniik Kongen taitaa olla hänen lempinimensä, eli Tekniikka kuningas, todella taitava kartanlukija ja osaa myös yöllä suunnistaa muun muassa Spring Cupin voittaja tältä keväältä. Siinä on Herrenlahti tuntumassa delta, eli Panu Piiparinen, hyvin harjoitellut mies, pääsee tosi kyytiin. Siinä on sieltä tuli Muuras nyt. Se tulee tuolta Pohjois-Ruotsista, entisen suurhiihtäjän Muuranissa Karlssonin kotikaupunki, puukoistaan kuuluisa paikkakunta. Missä on Mikael Boström? Sitä miettii varmasti myös Tommi Tölkkö, joka on lähdössä kolmannelle osuudelle. Ja Miika Herrenlahti varmasti tyytyväisenä
suorituksensa. Hän teki sen, mitä häneltä odotettiin. Ja Nouski on noussut komeasti myös ja vähän samalta suunnalta Lapua Virkiä. Niin... Iivo Kotamäki teki todella hyvän juoksun ja lähetti matkaan vauhdikkaan miehen, eli Vesa Taanila on heillä kolmannella osuudella. Virkiällä myös mies, jonka ei oikeastaan tiedetä sipanneen koskaan lähdössä kolmannelle osuudelle, eli Petri Saari. Ja Kalevan rasti 2 minuuttia. 1.58 on Mika Puuström perässä kärkeä, eli Tommi Tölkölle haastava tehtävä. Tämä on eräänlainen kulminaatio kohta nyt Kalevan rastille, että mihin suuntaan, jos voittoa ajatella, mihin suuntaan nyt sitten Tommin juoksu lähtee menemään. Ja Buströmin kantapäällä oikeastaan koko osuuden kolkutellut Ravinen, Pääroke Ulsson vajosi myös sinne samoille sijoille. Ja Vaajakosken terää 2.11, Vehkalahden Veikot samassa letkassa. Ja kärjen haastattelu Puomilta. Taskustaan. Jarkko Huovila, onneksi olkoon taas kerran erinomainen suoritus. Kiitos, kiitos. Ihan hyvin meni, että vähän raskasta alkoi olla puolivälin jälkeen, mutta ihan tyytyväinen. Moni sanoo, että tuolla on aika raskasta, mutta kaikki sanovat myöskin, että kivaa suunnistusta, mukava maasto. Joo, erittäin hyvät radat mun mielestä, että maasto on paikatelle huonokulkuista ja vaikeita tiehekköistä, mutta siis siellä on kyllä hyvääkin havokallio ja sellaista nopeata pätkää. Missä pääsit karkuun? Oikeastaan siinä oli yksi joukkue vähän mun edellä tuossa puolen välin jälkeen, silleen 100 metriä mun edellä koko ajan. Mutta sitten tokavikalle mä oon ehkä tullut vähän paremmin, että se on ehkä pummanista vähän. Mutta alusta asti lähdit ihan täysillä saavuttamaan niitä, jotka olivat siinä vaiheessa edellä. Joo, kyllä mä lähdin sillä mielellä, että mä yritän mahdollisimman nopeasti saada ne kiinni ja sitten katsoa vähän, että onko hajontoja vai mitä on ja miten kulkee ja miten muilla kulkee. Ja teillä tietenkin voitto on ainoa, mistä olette puhuneet. No joo, kyllä meillä on sen verran paljon hyviä juoksijoita, ettei meillä oikein muuta tavoitteita voi olla. Ja tässä nyt sitten seuraavalla osuudella pitäisi jo tuon eron kasvaa, niinkö? No tämä voi olla aika kriittinen osuus tämä seuraava, että se joko porukka kasaantuu tai sitten siellä tulee eroja, että saa nähdä, toivotaan, että Öystenillä on hyvä päivä ja hyvä kulku. Et joutunut etsimään missään pitkään? En joutunut, että virheet jäi varmaan alle puolen minuutin. Ihan hyvä saavutus. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Jatketaan toiselta puolelta. Miika Puuström, lopussa tuli pari minuuttia eroa. Miksi? No ei kerta kaikkiaan jaksanut, että olin Jarkon perässä vielä suunnilleen 1/3 radasta jäljellä. Niin siinä oli tiukka ylämäki ja Jarkko meni siinä sen verran kovaa, että kun tultiin päälle, niin hän oli jo niin kaukana, että alkoi olla vaikeaa seurata häntä ja vielä itse suunnistaa. Niin siinä sitten pikkuhiljaa tipahdin hänen kyydistä ja sitten piti yrittää itse suunnistaa ja sitten vielä toiseksi viimeisellä kävi väärällä hajonnalla. Eli kävi juuri niin kuin Miika Herlahti tuossa taisi Panu Piipariselle huutaa, että hyvät hajonnat, oliko näin? No mä tietysti alkumatkasta juoksin ihan keulassa, että mä en nähnyt muita hajontoja siellä, että vaikea sanoa, mutta puolen välin jälkeen niin siinä oli ihan hyvin hajontaa, kyllä porukka hajosi. Yllättävän yksin sai juosta Jukolan toista osuutta. Jarkko Huovila arvioi tuossa, että 3. osuus on kriittinen tämän viestin kannalta, onko näin? No voi se tietysti olla sillä, voi hävitä ja ei sitten pysy viestissä enää mukana, mutta riippuu ketä siellä keulassa menee ja ei se mun mielestä täysin semmoinen ratkaisuosuus ole, että onhan sen jälkeen vielä monta osuutta. Teillä on menossa Tommi Tölkkö, riittääkö Tommilla potku? Kyllä Tommilla riittyy, Tommi on pitkä osuuden mies, kyllä se on ihan sopiva hänelle. Selvä, kiitos. Kiitos.
Tervetuloa takaisin tänne Sippulan yöhön, eli esitellään Urheilukanavan huippusuunnistuslähetysten asiantuntijakommentaattori. Tänään en tehty nyt asiantuntijaksi, vaan päätit juosta ja tuloksena 3. sija vaihdossa ja 49 sekuntia kärjestä. Lienet varmasti hyvin tyytyväinen omaan suoritukseesi. No oli kyllä hyvä juoksu. 2,5 minuutin pummia sinne mahtui matkan varrelle, mutta kyllä kaikin puolin tasapainoinen ja hallittu suoritus. Ihan ratamestarin ajoissa ei tällä hetkellä edetä. Mikä sen hitaammaksi tekee? No nyt sanoisin, että ei tässä ainakaan olosuhteissa mitään hidastavaa ole, että ratamestari pitää meitä vissiin vielä vähän kovempina kuin mitä ollaankaan. Selvä, ensi vuonna sitten vähän paremmin. Ei kun treenaamaan. Kiitos. Osuusajan joukkoon ehtinyt olivat Rune Ulfsten, Harri Pajula. No niin, ja näin tuo Jukolan yö pimeänä tässä vallitsee ja todella pitkä yö, niin kuin sanonta kuuluu, on edessä. Mä oon saanut tänne studioon haastateltavaksi kohta tuonne Jukolan pitkään yöhön lähtevän UKK-instituutin johtaja Mikael Fogelholm, niin tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kuulin tuossa, että olet lähdössä juoksemaan tuota 3. osuutta. Minkälaisia perhosia on vatsassa? No nyt on ihan kohtuullisen perhosia. Toinen varvas vähän kipeä, että katsotaan miten se käy. Toinen juttu on tietysti se, että enhän mä nyt kauhean hyvä suunnistustaitoinen henkilö ole, että se joutuu aina vähän jännittää, että miten ne rastit löytyy. Kunto kyllä riittää vetää se läpi noin muuten. Miten paljon sinä yleensä suunnistat? Kyllä mä suunnistan ihan säännöllisesti läpi tuosta toukokuun alusta tai joskus huhtikuun puoleltakin sinne syyskuun loppuun, niin kerran viikossa tai 2 kertaa viikossa iltarasti enimmäkseen ja jonkin verran jotain kansallisia pieniä kisoja. Tänä vuonna tarkoitus lähteä tuonne Kainuun rastiviikoille. No niin, oikein. Kuinka usein olet käynyt yöllä suunnistamassa, kun nyt mennään tätä pitkää yötä ja lampun kanssa mennään? Kuinka tuttua puuhaa yösuunnistus on? No tämä 3. osuus on tullut meikäläisen vakio-osuudeksi. Olisiko tämä nyt 5. kerta, kun mä oon tämän 3. osuuden juoksemassa? No niin, sinä olet varsinainen maestro jo asian suhteen olemassa. Siellä on noin 14 kilometriä matkaa edessä ja niin kuin sanoit, että kunto kyllä riittää hyvää. Niin. Kun sinut tunnetaan sekä UKK-instituutin johtajana ja kovasti tämmöisen terveyden elämäntapojen edistäjänä, oletko tutustunut täällä Jukolassa tähän ravintolamaailmaan, joka täällä on, ja mitä olet mieltä, jos olet käynyt katsomassa tästä Jukolan ravintopuolesta noin niin kuin asiantuntijan silmin? Se oli niin pitkät jonot ravintolaan, että en lähtenyt tutustumaan, että mulla oli onni saada tänä vuonna kutsuvieras-lippu. Mä kävin kutsuvieras-teltassa, jossa oli kyllä ihan hyvää ruokaa. Siis yleensähän täällä on mahdollisuus valita sekä hyvää että huonoa. Puuroa ainakin aamulla tarjolla, niin sehän on tietysti erinomaista ruokaa, myöskin ennen tämmöistä kestävyyssuoritusta, mutta etenkin sen jälkeen. Minä jaksoin tuolla päivällä jonottaa Venlojen viestin jälkeen ruokailuun ja siellä oli pastaa tarjolla. Kuulostaako se hyvältä noin ravintotieteilijän näkökulmasta tällaiseen tapahtumaan? No kyllähän se kuulostaa. Lihakset tarvitsevat juuri hiilihydraattipitoista energiaa. Niitä on hyvä ladata ennen ja sitten kun ovat tyhjentäneet tuolla mettässä, niin on hyvä sen jälkeen lähteä latamaan. Että kyllä se pasta sopii aivan erinomaisen hyvin sekä ennen että jälkeen. Että semmoinen, jos sanoo, että semmoinen kisa tsiegura, eli tällainen makkara sopii sitten tietysti paremmin yleisölle kuin kilpailijoille. Sekin synti on tullut tässä, jota ei se mikään synti tullut jo harrastettua. Kisoista täytyy aina makkara ostaa. Kuinka nopeasti tällaisesta Jukolasta sitten tämmöinen, voisi sanoa, että hyväkuntoinen kuntoilija niin kuin sinä tai huippu-urheilija, niin palautuu sitten vaikkapa tämmöistä pitkästä yöstä? No se tietysti vähän riippuu, mitä vauhtia siinä vedetään, mutta että eihän tämä mikään maratonin vertainen suoritus ole, jos maratonistahan menee useita päiviä, että vielä viikonkin kuluttua maratonin jälkeen ei pystyisi samanlaiseen kovaan suoritukseen. Pari päivää varmaan tämmöisestä menee 2-3 päivää, riippuen vähän siitä, että juuri miten kovaa on mennyt ja mikä se peruskunto sitten on. Mutta en mä kyllä huomenna, eli siis tänään sunnuntaina, aio lenkille lähteä, kun kotiin tulen. No kun tuolta maastosta sitten palaat, niin kuinka sulla itselläsi alkaa tämä ravintotankkaaminen ja palauttaminen, mitä siihen kuuluu? No kyllä se nestehukan palauttaminen on se ihan keskeisin asia. Nestehukka ja pyrin juomaan sitten jotain sokeripitoista nestettä, että saa niitä lihasten hiilihydraattivarastoja heti täyteen. Banaani taisi unohtua tuonne koteen, mutta mulla on jogurtti. Jogurtissa on kauhean määrä sokeria, että sitäkin voi sitten vähän laittaa sinne päälle. Mutta kyllä se neste on ikään kuin A ja O.
Tuossa kävin tauon aikana katsomassa, täällä on semmoinenkin rasti kuin Mallasrasti ja näytti joidenkin kohdalla siltä, että jopa numeron rinnassa oli nautittu siellä nestehukkaa, vähän pelätty ja nautittu jo nestettä. Mitä sanot, jos tuonne maastoon lähtee muutaman oluen jälkeen? Millaisia riskejä siihen mahdollisesti sisältyy? No kyllä, siis Mallasrasti pitäisi olla sitten niin kuin maalin jälkeen oleva rasti tietysti, että jos muutama olue vetää tuolla, niin silloin tietysti ei nyt varmaan tästä koko hommasta selviä ihan oikein kunnolla läpi lainkaan. Et kyllähän se vaikuttaa sekä meidän kestävyyteemme että sitten tietysti tuohon tarkkuuteen, jota kartan lukeminen vaatii. Mutta eiköhän ne numerolappu ole sitten maalintulon jälkeen siinä Mallasrastilla. Kun mä tulen maaliin, Mallasrasti on kiinni, koska tulen niin aamuyöstä. Et se on, muistaakseni on kiinni tuossa 3 ja 6 välillä. Selvä. Hyvä. Kiitoksia Miikaelle. Sinä menet sitä varmastasi hoidattamaan. Me toivotetaan Keravan urheilijoiden vitosjoukkueen 3. osuuden onnea sinne. Kiitos, kiitos. Ja heti kohta maastoon Anterolle, mutta sitä ennen todellinen pommi. Kristiansand UK 14 minuuttia 15 sekuntia kärjestä. Justain Muu teki sen taas. Joo, se siitä. Meidän se siitä. Olkoon Nurpereita ja Rustruppeja ja Johansseneja. Antero, mikä on kärjen tilanne? No niin, siitä kärjen tilanteesta minä en ole vielä kovinkaan varma. Sen kärjen tilanteen tiesivät pojat paljon paremmin, mutta heti kun meilläkin tulee joku vauhdikas tästä mäkeä alas, niin sitten me voimme sanoa vähän tarkemmin ehkä. Tässähän Aleksis Kivi totesi, että läksivät he kulkivat pitkin ahteista tietä, joka veljeksille oli kuitenkin soma ja rakas. Minä en ole tästä ihan varma, että onko se ja rakas, ja sieltä on nyt sitten tietokin jo se meillä, että siellä ensimmäinen rakastava veljes on kohta tulossa, ja tietojemme mukaan se taitaa olla numero 2, eli se tarkoittaisi, että Halden on edelleen kärjessä. Öysten Kristiansen vie Haldenin viestiä, kun Jarkko Huovila nosti joukkueen kärkeen. Ja nyt sitten tässä tulee ja tuleekin kovaa. Noin, pannaanpas kello käyntiin. Siinä tuli Öysten Kristiansen, Halden ja tuli sellaista vauhtia niin kuin hyvän joukkueen pitää tullakin. Kyllä tässä Halden näköjään pitää pintansa vielä kovastikin. En tiedä, joko seuraavia voisi vähitellen olettaa. Tulevaksi voi olettaa, mutta siellä tulee myöskin vielä edellisen osuuden juoksijoita, joten ihan kaikkea tässä ei varmasti pysty sanomaan. Olemme paikassa, jossa emme voi paljastaa rastia, koska emme ole rastilla. Olemme vain semmoisella juonteella, joka voi johdattaa sitten rastille, mutta katsotaan nyt. Aika paljon tuota aikaa on vähitellen kulunut, joten kyllä tässä kello käy aika ahkerasti, kun sitä nyt tässä pimeydessä vähän tarkemmin katsoo, niin kohta on mennyt minuutti, 45 sekuntia on minun kelloni mukaan mennyt. Ja hetken päästä on 50 sekuntia, eikä vielä seuraavaa. Vauhdista päätellen ei näistäkään ole kumpikaan sellainen vauhdinpitäjä. Ja sitten nyt tulee kyllä aika kovaa joku tuolla mäkeä alas, mutta tämähän on, kun ne kuulut peikot siivet selässä tulisivat sieltä, nimittäin se on aika raju lasku tänne alaspäin. 1.15 kulunut nyt, ja nyt sitten seuraavaa odotellaan. Ja sitten on tiedossa, että ainakin numero 85 pitäisi olla tulossa, ja sitä ja 3.1 ja niin edelleen. Ja nyt sitten Jyrki, katsopas tarkasti siitä, kuka sieltä mahtaa niin kovan homman tehdä, että on tulossa. Aikaero on aika iso. Se on nimittäin nyt jo 1.45. 85 tuli nyt sitten ja oli 1.45 kärkeä jäljessä. Nyt tulee sitten Kalevan Rasti. Se oli jäljessä siitä 5 sekuntia enemmän, eli vajaat 2 minuuttia oli ero kärkeen. Ja Kalevan Rastin viestinviejähän oli Tommi Tölkkö, sitten 31, joka on jäljessä 2.0 tai 2.10. Sitten joku menee, 10 menee. Ja sitten sen verran Jyrki sai selville, että sinipunainen
luultavasti asultaan sinipunainen mies meni siellä. Ja 2.15 oli se porukka kärjestä. Numero 70, 42, 21, siinä on kärkiryhmää edelleen. Me emme tässä pimeydessä oikein pysty haravoimaan tuota nimiluetteloa, mutta pojat hoitavat sen sitten ja täältä varmasti jokunen tunnistaa oman joukkueensa. 3 minuuttia alkaa olla ero kärkeen, 20 meni siinä. Ja sitten tulee jälleen edellisen osuuden kilpailijoita. Nyt tullaan vähän taas kohta tuolla vähän taaempana, vähän kovempaakin. Ja nyt onkin se kohta, että kun numero 5 menee tässä vielä, niin nyt pojat voivat tehdä yhteenvetoa siellä, joten siirto tuonne studioon. No niin, Öystein Christiansen ei ole jäänyt odottelemaan apuja takaa, vaan on aloittanut varsin vahvasti. Ja 1.45 oli eroa ja Jani Lakanen teki sen, mitä lupasi tuossa haastattelussa, eli erittäin aggressiivisesti matkaan. Tämä kuuluu tänä yönä Terän taktiikkaan ja pahaa tekee varmaan muilla miehillä tuossa letkassa. Sitä kertoo se, että Tölkkö oli 5 sekuntia jäljessä, eli aivan kannoilla. Tuossa on juostu muutama 100 metriä polkua tuohon Anteron paikalle ja vauhti on varmasti kovimmillaan putoamassa. Ja itse asiassa jo hieman pudonnut, parikymmentä sekuntia oli Farum Tiisvilden Chris Terkelsen ja muita joukkueita. Turun metsänkävijöiden Manu Mutka, Ikalisten nouseva voima, Lapuan Virkiä, Leksands UK oli jo 3 minuuttia kärjestä ja myös IFK Göteborg ja Vehkalahden Veikot tunnistettiin. Joo, tilanne on mielenkiintoinen nimenomaan Jani Lakasen ansiosta. Jani on ottanut Öystein Christiansenia hieman kiinni ja se on hyvä merkki, se kertoo suunnasta. Ja sitten vielä kun siinä oli Kalevan Rastin Tommi Tölkkö tuntumassa. Ja kun näitä hajontoja tässä nyt sitten jo vähän voidaan paljastella, nimittäin 3 ensimmäistä osuutta ovat olleet hajontoja keskenään, niin käy sieltä ilmi, että Kalevan Rastilla ja Deltalla on, Kalevan Rastilla ja Vaajakosken Terällä on ollut alussa sama hajonta, mutta tämä hajonta puree tälle parivaljakolle seuraavan 3-4 kilometrin aikana siten, että he juoksevat sitten eri rasteja, että saa nähdä sitten, miten Tommi Tölkön käy Jani Lakasen vauhdissa. Mutta tosiaan alkurastit ovat olleet tällä parivaljakolla samat ja se kertoo siitä juuri, että yhdessä suunnistetaan, mutta yhdessä olo loppuu kohta. Ja Öystein Christiansen käynyt jo seuraavalla rastilla, menetimme sen tuosta kamerasta, eli nyt saamme kuvaa tuolta rastilta ja puoli minuuttia sitten Öystein Christiansen kävi ja nyt odotamme sinivalkoista paitaa, Vaajakosken Terän perinteikkäät värit. Vaajakosken Terä piti tiistai-iltana viimeisen taktiikkapalaverin tänne kisaan ja tähtivieraana tuossa tilaisuudessa oli ei enempää eikä vähempää kuin Julkka Pukkila, joka toi Vaajakosken Terän kakkosena maaliin vuonna 1982 ja seuran taustavoimiin kuuluva Oli-Pekka Kärkkäinen halusi tähdentää, että Terän viimeinen suurviestivoitto on muuten vuodelta 1986, jolloin he voittivat Mikkelin Karhuviesti. No niin, menneitä muistelee, mutta nyt ollaan tässä hetkessä ja odotellaan Jania Vaajakosken Terästä leimaamaan ja tosiaan vielä tälle rastille niin todennäköisesti Tölkkö on matkassa mukana, eli ei hajontaa vielä, mutta nimenomaan tämän yhteisen rastin jälkeen niin tiet erkanevat ja on mielenkiintoista nähdä sitten, että miten Tölkkö vastaa Janin vauhtiin. Sen pystyy kyllä sanomaan, että Christiansen on suoriutunut loistavasti ensimmäistä 4 kilometristä. Ei ole joka pojan hommaa juosta yksin kärjessä. Juuri näitä tilanteita Haldenissa harjoitellaan, jos ei päivittäin, niin viikoittain paineenalaisia suunnistusharjoituksia, viestitilanteita. Christiansen on 30-vuotias opettaja.
Haldenista. Viesti maailmanmestari ja sitä rataa. Olisiko sieltä tulossa nyt sitten tätä seuraavaa letkaa, joka on... Joo, sieltä kyllä, vaikuttaa ainakin. Kyllä. Kalevan Rasti on siinä ilmeisesti tölkkö. Tommi Ja onko siinä... Jani varmasti vetää tätä letkaa. Ei ehkä ole kuitenkaan. Lakanen nouski. Taanila. Lakanen on viimeisenä tässä letkassa, 4. Kyllä. Ja tuo Tölkölle muuten hyvin tyypillistä olla tuossa toisena kontrolloimassa Ja letkassa Turun tilannetta. metsänkävijät siinä kontrolloi tätä häntäpäätä tästä letkasta. Ja Manu Mutka heillä viestinviejänä. Eli minuutti oli tullut lisää Anderon Rastilta. Ja Ravinen on takaisin kehissä. Siellä on nimittäin Matias Müller pitää nyt hyvää vauhtia, mutta ennen kaikkea pitää nyt nostaa tuolta tuo Manu Mutkan tykitys Ja Vehkalahti esille. tuli hienosti. Eli Manu Mutka on liikkunut lähes minuutin nopeampaa kuin kukaan muu nämä ensimmäiset kilometrit. Pitää paikkansa. Leksand 9. viestiä vie tämänpäiväisen Venla-viestin voittajan Jenny Johanssonin poikaystävä Patrick Martner. Ja maineikas Angelimmen Ankkuri on myös käynyt Rastilla ja Angelimmen Ankkurit järjestää ensi vuoden Jukolan viestiä Salon läheisyydessä. Eli kalliota varmasti luvassa ensi vuonna. Kalliota, komeita kallioita, merinäköalaa. Elämme varmasti tämän viestin yhtä kulminaatiohetkeä, mihin kääntyy tilanne. Karkaako Öysteen nyt lopullisesti Missä on vai? Janne Salmi, Turun odotellaan. suunnistajat, joka lähti vajaa 5 minuuttia kärjestä. Siinä on Tampereen Pyrintö. Numero 3 Delta. Eli Panu Piiparinen, Farum Tiisvilde ja Chris Terkelsen. Jäänyt myös vähän lisää. Siinä Salmi. Janne on aloittanut hyvin. 20-53 tälle Toiseksi rastille. kiireisintä vauhtia alkumatkalla Manu Mutkan jälkeen. Sami Vähänen, Salmen. Usein Salmen alkukilometri perässä. kertoo jo siitä, että minkälainen suoritus on tulossa. Eli Jannelle voisi nyt ennustaa hyvää suoritusta. Eli on hyvä fiilinki päällä. Alku on lähtenyt mainiosti liikkeelle. Eli Janne tulee nousemaan. Siinä on Maalung. Ja Staffan Eriksson vie heillä viestiä. Lidingö, kokenut viestisuunnistaja Kasper Jiding ja sitten nelinkertainen yösuunnistuksen Ruotsin mestari Tobias Nuburn, tuo Orionin 19. tämä arkkitehti, eräs maailman parhaita yösuunnistajia. Mainostamani Peter Hemmyr on myös pitänyt hyvää vauhtia ja nostanut IFK Uumeon sijalle 23. Ja hajonnosta voidaan todeta se, että Vehkalahden Veikot ja Kalevan Rasti niin kulkevat yhtä matkaa seuraavat hajonnat. Ja Vaajakosken Terällä ei seuraa löydy seuraaville hajonnoille. Ja sen jälkeen tulee tämä kolmannen osuuden niin sanottu putkipätkä, jolloin juostaan neitseellisessä maastossa. Sieltä sitten metsot tai muut metsäeläimet niin pakenevat alta pois ja sitten tullaan meidän jo tutuksi käyneille kuvaus Rastille, mutta siihen meillä on vielä aikaa 10 minuuttia runsaat. Tämä IFK Muuras UK on nyt valunut hieman alaspäin, eli tällä hetkellä reilu 6 minuuttia jo Martin Johanssonilla kärkeen matka, eli hänen alkunsa on ollut nihkeä. Rasti Kurikkaa hyviä otteita pitkin kevättä esittänyt joukkue löytyy sieltä 31. Edelleen tuo Itävallan armeijan joukkue mukavasti reilun 6 minuutin päässä kärjestä. Ja Bekkelaaket, takavuosien suurjoukkue, 38. Ja viime vuonna me sanoimme Bekkelaakista, että det är bara Björnar kvar, mutta nyt ei taida olla enää kuin pikku B:kin. Jörgen Wikholm on
nostanut Sippo Varjarnan sijalle 39. Ja tässä voisi olla sopiva hetki mainoksille. No niin, Jukolan pitkä yö täällä jatkuu, tuo pitkä yöosuus on siellä menossa ja ainakin edellisellä rastilla, tuolla kuvausrastilla, Ikallisten nouseva voima upeasti kakkosena ja joukkueen manageri Erkki Nuuttila on muuten luvannut pyöräillä kotiin, jos Ikallisten tuo nouski on 15 joukossa. Pidetään peukkuja, että pojat pärjää, niin Erkinkin kunto nousee. No niin, seuraavaa vuotta, jota tässä vähän pohjustetaan, olen saanut tänne studion vieraaksi ensi vuoden Salo Jukolan, joka juostaan siis 17.–18. kesäkuuta. Kilpailun järjestelytoimikunnan puheenjohtaja Raimo Honkanen, miltä täällä Sippu Jukolassa on näyttänyt seuraavan Jukolan järjestelytoimikunnan puheenjohtajan silmi? Joo, tämä on ihan hyvin järjestetty kilpailu. Tämä on sitä varmaa taattua Jukolan laatua, että järjestelyt pelaa ja kilpailu on mielenkiintoinen, että kaikki näyttää olevan hyvässä hoidossa ja hyvässä kunnossa. No kun olette täällä varmasti omalla delegaatiolla vähän reilumankin porukan kanssa liikkeellä, niin mitä on opiksi otettu jo tähän mennessä? Jukola on toki menossa vasta 3. osuutta, mutta Venlat on käyty jo ja Jukolan viestikin menossa. No me ollaan täällä tosiaan, meitä on 30 henkeä tässä tutustumisporukassa ja meitähän on 200 kaikkiaan, koska pääosa juoksee. Todetaan tuossa, että yksi pääjärjestäjä Angelniemen Ankkuri on tällä hetkellä 10. Kyllä, siitä toivotaan pojille onnea edelleen. Joo, ensi vuonna ei sitten enää juostakaan sillä joukkueella tuolla Salojukolassa, kun ollaan vähän järjestäjän roolissa. Kun täältä olette näitä oppeja kotiin viemässä, niin onko jotain sellaisia asioita jo nyt, että tiedätte, että se tehdään teillä toisin? No ei kauhean suuria muutoksia, että tuohon kentän, meillähän on, sanotaan tähän Jukolaan ja edelliseen Jämi Jukolaankin verrattuna vähän erilainen suunnitelma. Me ollaan ehkä lähempänä Sulkavan Jukolaa, eli me haluamme tiivistää tämän kilpailukeskuksen ja huomattavasti tiiviimpään muotoon kuin täällä ja mitä se oli Jämilläkin, että saadaan tunnelmaa tulemaan ja tämä yleisön kannalta seurattavuus paranee. Eli meillä on sellainen ikään kuin luonnon auditorio, jossa ollaan laskevassa maastossa yleisö ja kilpailijat on nousevassa maastossa, jolloin päästään hyvin seuraamaan. Ja tähän verrattuna tosiaan, mitä täällä on, tämä on ihan hyvin järjestetty ja hyvin niin kuin suunniteltu, mutta me vedämme huomattavasti tiiviimmäksi. Eli sitä kautta tosiaan tämä perhe pysyy niin kuin pienemmällä alueella ja yhdessä. Missä vaiheessa teillä on järjestelyt tällä hetkellä menossa siellä Salon suunnassa? No meillä on aika pitkällä siinä mielessä, että organisaation avainhenkilöt on nimetty jo kauan sitten. Kartoitus on käytännössä tehty loppusuoralla, viimeisiä hiotaan. Radatkin on valmiina noin suurin piirtein. Että jotain pikkutäsmennyksiä hienosäätöä tulee. Valvojat on hyväksynyt radat, meidän ratasuunnitelmat, se on kunnossa. Eli nyt me vaan sitten tällä hetkellä keskitymme näihin tarkennettujen toimintasuunnitelmien tekemiseen sekä organisaation kasvattamiseen. Mainittakoon, että me otimme käyttöön nettipohjaisen talkoolaisrekisterin ja sen jälkeen kun me avattiin se 2-3 viikkoa sitten, niin sinne ilmestyi 150 nimeä. No niin, näin se Jukola vetää myös siellä Salon suunnassa. Annapa lyhyt luonnehdinta, millaista maastoa on Salon Jukolassa ensi vuonna tarjolla? No nyt ollaan sitten vähän poikkeavassa, on erittäin vaativa suunnistuksellinen maasto. Jämiin verrattuna aivan toista ääripäätä. Tästä en ole ihan varma, olen vähän karttoja katsellut ja kuunnellut kommentteja. Täällä on aika suunnistuksellinen. Uskon, että meillä on yksi vaativimpia jukoloita. Noususumma on Jukolan viesti historian kärkipäästä. Se on pienipiirteistä lounais-suomalaista avokallio-maastoa, erittäin tarkkoja rastipaikkoja. Eli luvassa vaativaa suunnistusta ja myös fyysistä kuntoa vaativaa. No niin, näin me toivotamme kaikki tervetulleeksi tämän Jukolaväen ja Venlaväen tietysti 17.–18.6. ensi vuonna Salo-Jukolaan. Me näemme siellä Raimo varmasti myöskin ja nyt mennään sitten samalla kun Raimoa kiitellään tuonne ravintolamaailmaan tutustumaan, mitä jännää siellä tapahtuukaan.
Ravintolan emäntä Riitta Niemi. Nyt ollaan täällä sitten ulkoilmaravintolassa. Milloin on pystytetty tänne Jukolan viesteihin tämä teidän ravintola? No, tämä on nyt torstaina tällä viikolla. Et meillähän oli täällä keskiviikkona oli kenraaliharjoitus ja sitten torstaina oli kutsu tai tällainen kaupungin juhlan kenraaliharjoitus ja perjantaina oli Anjalankosken kaupungin 30-vuotisjuhla, jolloin sitten oli sellainen vajaa 2000 henkeä täällä juhlissa, että se oli sellaista pientä esiharjoittelua tätä pääjukolaa varten. Tästä löytyy aika monta ruokalajia kaikille suunnistajille ja katsojille. Kuinka monta ruokalajia yhteensä löytyy? No, meillä on oikeastaan 5 ruokalajia. Tässä pääravintolassa on kaurapuuroa, sitten on kasviskiusausta kasvisruokailijoita varten, kanakeittoa, pastaa ja porsashöystöä. Ja sitten tuolla grillissä oli vielä kinkkukiusausta tällaisena yösuolapalana. Mikä se on ollut tämän Jukolan viestin suosituin ruoka? Mä arvelisin, että se olisi pasta. No näin se on ollut ja täytyy sanoa, että valitettavasti on muutamia kertoja, että se on niin kuin loppunut, että on joutunut odottamaan, mutta toivon mukaan maku on korvannut sen odotusajan, kun on seisottu pastajonossa ja ei ole ollut vielä täysin kuumaa se pasta ja sitten on pystytty vasta muutaman, sanotaan 5-10 minuuttiakin on joutunut jotkut varttumaan, niin saamaan sitä pastaa. Osaatko sä yhtään arvioida, että kuinka paljon pastaa on tähän mennessä mennyt tai kuinka paljon sitä esimerkiksi tulee menemään tämän Jukolan viestin No me aikana? laskettiin noin 8000 annoskokoa ja täytyy sanoa, että se on tänä iltana jo niin kuin syöty. Eli huomenna ei saa pastaa? Huomenna ei saa pastaa, että toivottavasti on hyvät muistot sitten niin kuin tänään syödystä pastasta. No sen lisäksi tällä löytyy toi kutsuvieраsalue ja siellä on sitten vielä hienompia ruokia. Mitäs kaikkea hyvää sieltä löytyy? No täytyy sanoa, että ei hienompia, vaan sellaista pientä suolapalaa, vaan olemme pyrkineet käyttämään näitä paikkakunnan omia tuotteita, eli siellä on polvenjuustolla juustoja ollut, juustoleipää ja ennen kaikkea tämä Emmental-juusto, koska Anjalankoski ja lähinnä tämä Sippola on ollut Suomen meijeriteollisuuden kannalta erittäin tärkeä alue, eli täällä on valmistettu ensimmäinen suomalainen meijerijuusto vuonna 1856. Ja silloin veitsiläinen juustomestari kävi keittämässä sen täällä Sippolan hovissa ja myöskin tänään meillä oli siellä kutsuvieras kahviossa vene ja siinä keskellä oli sitten tämä juustomuotti. Tosin ei varmaan tämä alkuperäinen, mutta kuitenkin tällainen iso, noin 100 kilon Emmental-juuston muotti. Et se on herättänyt sellaisia kysymyksiä. Ja todellakin sitten täällä polvenjuustolassa Saverolla valmistetaan nykyisin myöskin Emmental-juustoa, eli olemme taas palanneet 2000-luvulla näihin Sippolan hyvin Emmental-juustoihin. Hienoa, ja sä jaksat valvoa täällä vielä ihan yön myöhään asti huomiseenkin ja sitten jatketaan taas. No näin on tarkoitus, että olisi veto päällä ja katsotaan taas mitkä on varastotilanteet ja toivottavasti on uutta tuoretta evästä ja tällaista sopivaa hymyä ja palvelualttiutta niin itsellä kuin myöskin näillä talkoolaisilla. Hienoa, emännälle kiitos. No kiitoksia ja tervetuloa Anjalankoskelle toistekin. Ja täällä haastattelupisteessä on sitten mies, jonka selässä lukee Portugal, mutta hän kuitenkin tulee Sveitsistä. Ulu Eschliman, joka toimii myöskin Sveitsin naisten maajoukkueen valmentajana. Jetzt so, wie war es im Wald zum Anfang? Ja, am Anfang war es ziemlich schnell und ich in meinem Alter habe ein bisschen Probleme da, den ganz schnellen nachzufolgen, aber ja, es war interessant, vor allem bis zum Posten 1. Es war nicht so einfach. Was für eine Erfahrung ist es für einen Trainer, ein Schweizer, nach Jukola zu kommen? Ja, das ist für mich, wir waren jetzt eine Woche da im Trainingslager und das ist für mich der Abschluss vom Trainingslager. Ich kann selber auch wieder mal rennen und es ist ein sehr schöner Abschluss, vor allem bei diesem Wetter. Das heißt, das ist Sport, aber auch ein Erlebnis. Das ist Sport, aber sicher auch ein Erlebnis. Je älter man wird, umso mehr wird es zum Erlebnis. Wunderbar, vielen Dank. Näin siis Ulu Eschliman sanoo ensinnäkin, että hän juoksi siis tuossa tuon toisen osuuden. Totesi, että siinä mentiin aika lailla nopeata tempoa ja sekin tuotti hiukan vaikeuksia. Sitten tärkeämpi kysymys tietenkin se, että minkälainen kokemus tämä Jukola on hänelle. Hän sanoi, että se on erittäin suuri, ihana asia olla täällä pohjoisessa kesässä. Joukkue on ollut täällä viikon verran harjoittelemassa ja hänelle tämä on siis aivan fantastinen loppu tälle harjoitteluviikolle, joten kyseessä on urheilu, mutta kyseessä on myöskin elämys. Takaisin
Jukolan kolmannelle osuudelle ja nyt pääsemme hieman kurkistamaan sitä, mitä nuo pitkän yön juoksijat ovat toistaiseksi tehneet. Eli ohjaama, jos saamme kuvaan tämän ensimmäisen pitkän rastivälin, ja se on niin pitkä rastiväli, että se ei mahdu edes kuvan ruutuun, koska kaikilla ei ole tuommoista laajakulmatelevisiota, eli otamme tämän 2 kappaleena. Niin Pekka, siinä Marko Uotila lyö heti K-pisteellä jauhot suuhun, eli on reitinvalintaa, ja jos kiertävän valinnan tekee, niin heti K-pisteeltä on osattava taittaa omalle reitinvalinnalle. Juuri näin, eli pitää ennakoida jo ennen K-pistettä, että mikä on se oma paras reitinvalinta. Ja tässä tosiaan, niin kuin sanoin, niin kolmen osuuden hajonta, eli 3 ykkösrastia, ja ideana on hajottaa tämä porukka periaatteessa 3 osaan, vasemmalta, suoraan tai oikealta. Ja jokaiselle hajontarastilla on periaatteessa oma optimaalinen reitinvalinta. Rastipisteet sinänsä ovat aika helpohkoja isojen mäkien kärjissä. Puhdas tuommoinen reitinvalinta ja toteutusväli. Voisiko tässä olla jo selitys sille, että esimerkiksi Romppanen ja Müller pääsivät aloitusosuudella alkukilometreillä irti muista? No joo, voi olla mahdollista, että heillä oli tämä oikeanpuolimainen rasti ja he kiersivät täältä oikealta polkujen teiden kautta ja pääsivät näin vähän karkuun. Ja tosiaan tämä hajonnan idea on se, että 3 osuuden jälkeen niin kaikki joukkueet ovat sitten juosseet nämä samat rastivälit, mutta tosiaan vähän eri järjestyksissä. Ja kokooma-rastit aina sitten aloittavat jälleen uuden hajonta parin tai hajontakolmikon, niin kuin tässä tapauksessa, kun on 3 osuuden hajonta. Vastaavasti esimerkiksi Vehkalainen Veikko ja aloittaja Jarkko Liuha oli vaikeuksissa heti ykkösellä, että joko reitinvalintavirhe tai sitten on mahdollisesti oltu väärälle rastille menevässä letkassa tai tietysti emme tiedä, onko Jarkko pummannut itse rastia. Niin ja siinä juuri tuo lähtö K-pisteeltä, että jos siinä valitset reitin tai letkan väärin, niin olet menettänyt sen parhaan reitinvalinnan ja siitä tulee nopeasti 1-2 minuuttia takki. Tilanne on siis se, että kokenut, taitava, pitkien yöosuuksien erikoismies Øystein Christiansen, joka viime vuonna nousi Tiumilan pitkällä yöllä lähes 20 minuutin taka-ajoasemasta kärkeen, on ylhäisessä yksinäisyydessään tällä hetkellä noin 2,5 minuuttia edellä 6 miehen letkaa, jossa ovat Ikallisten nousevan voiman Vesa Taanila, Kalevan rastin Tommi Tölkkö, Lapuan Virkiän Petri Saari, UK Ravinenin Matias Müller, Vaihokosken Terän Jani Lakanen sekä Turun metsänkävijöiden Manu Mutka ja sitten 20 sekuntia taukoa ja Vehkalahti, Simo-Pekka Finkke, Leeksand, Patrick Martner ja Angelniemen Tuomo Mäkelä. Tämä on siis tilanne edellisellä paikalla ja saamme aivan parin minuutin kuluttua kuvaa seuraavalta rastilta, mikäli Christiansen on pystynyt noudattamaan tuota ratamestarin ihanneaikaa. Siinä voi tilanne olla se, että Halden edelleen karrussa ja sen jälkeen on tämän 10 joukkueen letka, joka nyt oli vähän hajallaan, mutta kuitenkin niin siinä joku 20 sekuntia ja 10 joukkuetta. Ja voisi kuvitella, että esimerkiksi Panu Piiparinen, Chris Terkelsen ja Anne Salmi ovat sellaisia miehiä, jotka miksei Tobias Nuburgi, jotka mielivät tuohon toisesta sijasta kamppailevaan ryhmään. Ja tässä meidän seuraavat kuvamme tulevat rastilta 14, eli nämä rastit välit alkavat olla käytännössä juostuja. Tässä on ehkä sitä parasta maaston osaa, pieniä pisteitä, käyräsuunnistusta, missä tuon korkeimman kohdan hahmotus on oleellista. Niin, tämä on sitä parasta ylänkaaluetta, eli on noustu näille kalliomäkialueille ja siellä tosiaan käyrämuotoa. Ja tässä sitten se sujuva suunnistus on se, jolla voitetaan, eli ennakoiva etukäteen kartassa katsotut kohteet pyritään havaitsemaan maastosta ja näin se suunnistus on sujuvaa. Suunnistaja ei huipputasolla pysähtele, vaan juoksee täydellä vauhti. Tietää koko ajan, mitä 200-300 metrin päässä on odotettavissa ja sitä kautta sitten se vauhti voidaan pitää kovana. Ja tietysti tuossa 12-13 välillä niin on vähän ehkä syytä laittaa jarruja ja lueskella tarkemmin, että
pysyy kartalla ja tällä hetkellä juuri näillä väleillä, ehkä juuri tuolla 12-13 rastin paikalla mennään ja tullaan kohti rastia 14, josta nyt juuri tulee kuvaa. Ja täällä ei ole nyt edellisen osuuksien miehiä, eli odotamme sinne todennäköisesti yksittäistä lamppua, joka olisi todennäköisimmin Halden Ski Club ja Øystein Christiansen. Olisipa mukava yllätys, kun siellä näkyisikin useampia lamppuja yhtä aikaa. Niin, tämä tekisi tietysti kisalle hyvää tässä vaiheessa. Eli tässä on tämä sama rastiväli, joka oli ensimmäisellä osuudella. Tullaan hakkuun toiselle puolelle kumpareen päälle ja sitten hakkuun yli ja noustaan mäkeen ja leimataan. Ja sen jälkeen matka jatkuu lyhyillä rastiväleillä. Edelleen ollaan siellä pienipiirteisellä kalliomäkialueella. Siellä ehkä kolmannen osuuden miehet ovat näillä huippujoukkoilla näitä vanhoja kilpailumaaston karttoja käytettävissä ja varmaan aloitusosuuden miehet ovat piirtäneet omia reittejään ja sillä perusteella ehkä he tietävät nyt, että nämä ovat juuri näitä putkiosuuksia, koska tänne asti ei ylletty. Sillä ei ole mitään merkitystä Øystein Christiansenille, joka juoksee todennäköisesti yksin. Ja toki se, että maastossa ei ole näitä uria, niin kertoo siitä. Ja kyllä luonto antaa sellaisia merkkejä, että ollaan niin kuin todettu monta kertaa, että kun linnut lehahtavat lentoon ja näin niin useampia lamppuja. Toiveemme on kuultu. Tämä menee nyt mielenkiintoiseksi. Todella hieno juttu. Ja kovaa tullaan hakkuun reunaan. Lakanen. Jani Lakanen, Vaajakosken terä noussut kärkeen. Loistavaa. Halden, Øystein Christiansen myös hienosti mukana. Petri Saari, Lapuan Virkiä Metsuri kolmantena, Vehkalahti ja Simo-Pekka Finkke, Tommi Tölkkö, Kalevan Rasti, Matias Müller, UK Ravinen, Patrick Martner, Leksands UK, Manu Mutka, Turun Metsänkävijät ja Vesa Taanila, Ikaalisten nouseva voima. 9 joukkuetta on irtautunut pitkän yön kärkiletkaksi. Ja kuten näette siinä, vaikka on hankalakulkuista maastoa ja pimeää, niin Jani Lakanen otti siinä suunnan ja juoksuvauhdista. Ei pystynyt huomaamaan, että vauhti olisi juurikaan hiljentynyt. Jani lukee nyt seuraavaa rastiväliä, joka on hyvin lyhyt hajontaväli. Hän ennakoi nyt, hänellä on mielikuva siitä, että mitä leimauksen jälkeen on odotettavissa ja seuraavalle rastille ei ole matkaa kuin 150 metriä pienipiirteistä aluetta. Siinä on hajonta ja paljastetaan, että Vaajakosken terä, Jani Lakanen, Vehkalahti, Kalevan Rasti, Tommi Tölkkö, heillä on sama hajonta, mutta Halden lähtee tästä omalle hajonnalle ja siinä voi olla pieni ratkaisun paikka siinäkin, jos Halden joutuu vähän etsimään tai vaikka juoksee Janin perässä väärälle hajonnalle. Ja nyt oli Pekka Janilla sen näköistä meininkiä, että eikö olekin paljon mukavampi istuskella täällä kuuluttamossa, kuin olla vaikkapa tuossa letkassa nyt hänillä. Joo, kyllä siinä oli nyt tekemisen meininkiä. Jani tietää olevansa kärjessä. Jani on tunneihminen myöskin. Hän nauttii näistä tilanteista ja kun huomaa, että johdan Jukolan viestiä, niin tiedän, että Janilla on kylmät väreet selkäpiissä ja se siivittää entistä kovempaan vauhtiin. Ja Jani ei tuossa tilanteessa tule virheitä tekemään ja tämä teki todella hyvää tähän kilpailuun. Ja niin kuin me ennakoitiin, niin 10 joukkuetta on erottumassa omaksi ryhmäkseen. Näille miehille tässä äsken kuvassa ei tainnut koodi kelvata. Eli tuosta rastikoodista kilpailija pystyy rastimääritteiden perusteella varmistamaan, ollaanko omalla rastilla. Nyt nämä valokiilat liikkuvat sen verran vilkkaasti, että siellä voisi olla esimerkiksi Janne Salmi, Chris Terkelsen, Panu Piiparinen. Kyllä. Salmi ainakin on. Salmi vetää tätä letkaa. Siinä Janne tulee leimaa. Angelniemi ja Tuomo Mäkelä. Tampereen Pyrintö. Jarno Salmelin ja Rajamäen Rykmentti. Sami Vähänen ja kyllä siellä on myös Chris Terkelsen.
Timo Mikkola ja Hiisirasta. Jannella erittäin hyvä rytmi nyt päällä ja jotenkin jopa toivoisi, että hän saisi jostakin tiedon, että kärkeen ei ole enää matkaa kuin 2,5 minuuttia. Niin saataisiin vielä muutaman joukkueen mukaan kärkitaisteluun. Erittäin upeata on tämä Lapua Virkian ja Ikallisten Nousevan Voiman nousu kärkitaistoihin. Ikallisten Nouseva Voimahan on 80-luvun menestykseksi seuraaja ja tekee jälleen paluuta huipulla. Pitää kertoa tuolta takaa, että Anders Nordberg, Kristiansand oli jäänyt ensimmäiselle väliaikarastille lähes 2 minuuttia lisää, eli kyllä nyt, jotka Kristiansandia ovat pelanneet, voivat pikkuhiljaa vetolappunsa repiä. Kuvan perusteella Janne menossa ei ole ihan samaa aggressiivisuutta kuin oli Janilla, mutta käytännössä miehet ovat kuitenkin 10 sekunnin erolla taittaneet samaa vauhtia tämän osuuden. Ja edelleen vauhdikkain mies tällä osuudella on ollut Manu Mutka, jonka tuo alkukiihdytys ja nousu tuohon letkaan aiheutti sen, että hän on yli minuutin lakastakin nopeampi. Ja nyt on sopiva sauma mainoksi. Tervetuloa mainoskatkolta takaisin Jukolaan. 9 joukkuetta oli kärjessä edellisellä rastilla ja me tiedämme, että kaikilla näillä joukkueilla ei ole sen jälkeen sama hajonta. Antero, onko porukka pienentynyt? Porukan pienentymistä en vielä tiedä mitään. Nyt nimittäin tulee vasta tuolla sitten tuo luultavasti sen näköistä väkeä tuolla tulee mäkeä alas, että se voisi olla tämä kärkiporukka kuitenkin kyseessä. Saas nähdä. Sieltä nimittäin on tullut nyt aika lailla vielä edellisen osuuden kilpailijoita ja heitä tulee edelleenkin. Minä luulen, että Jyrki pyrkii tuonne jopa toiselle puolelle aitaa tuohon aivan viereen, koska tästä sitä ei muuten vielä täälläkään näissä oloissa näe, vaikka vähitellen päivä on alkanut valjeta kuitenkin niin, että enää tekstiä lukiessa ei tarvitse välttämättä valoa käyttää, mutta sen sijaan tekstin lukemisen lisäksi, niin tässähän pitää pystyä myöskin lampulliset tunnistamaan ja siinä voi olla vähän vaikeuksia, mutta toivotaan. Vielä ei ole varoitusta tullut, mutta tuolla hauskaa ja valojuovaa edelleen näkyy ja sitä näkyy myöskin tuolla rinteessä. Sieltä tulee pikkusen eri suunnista, eri joukkoa ja sen takia niin täytyy nyt katsoa aika tarkkaan sitten, että mistä kohdalta tämä irtoaa tämä joukko toinen toisistaan. Ja nyt on sellainen tieto, että sieltä on tulossa ainakin 2 joukkuetta, eli Vaajakosken Terä ja sitten on tulossa myöskin Vehkalahden Veikot, molemmat ovat tulossa. Se tiedetään, että sieltä ovat sitten tulossa myöskin Ykkönen, Kalevan Rasti, jossa Tommi Tölkkö vie viestiä. Ja nyt on mielenkiintoista katsoa sitten. Tämä on meidän ennakkotietomme ja nyt taitaa tulla Vaajakosken Terä ja Jani Lakanen. Nyt on sen näköinen vauhti päällä, että tuo ei voi kukaan muu olla kuin 85, eli Jani Lakanen, Vaajakosken Terä. Ja sitten tulee numero 5, Vehkalahden Veikkojen Jarkko Liuha. Tulee erittäin hyvää vauhtia ja sitten tulee Ykkönen, Kalevan Rastin Tommi Tölkkö. Siinä nuo 3 kärjessä ovat menneet. Ja sitten on 2, eli Öysten Kristiansen Haldenista sitten Lapua Virkiä, numero 20, edelleenkin erittäin hyvin tässä kärjessä mukana. Ja sitten Ikallisten Nouseva Voima. Se tuossa selvisi, vaikka numeroa ei tähän ihan selvästi vielä näkynytkään, mutta aikaisemmat tiedotkin tuolta matkan varrelta tukevat tätä. Ja sitten on numero 10, Turun metsänkävijöiden Manu Mutka. Kyllähän tässä nyt on selvästi vähän ollut ratkaisun makua. Ja nyt on sitten tuollainen pieni rako, jossa ei ole tällä hetkellä tulijaa, mutta siitä onkin jo kulunut reilu minuutti 30 sekuntia suurin piirtein, kun Jani Lakanen ja Vaajakosken Terä menivät tästä eteenpäin. Ja nyt on vauhti sellaista, että tässä kohdassa ei kyllä ole kovin pahaa kilpailijaa. Ja oikeastaan Halden siinä oli lähinnä sellainen, joka saattoi pistää suomalaisjoukkueelle tiukasti hanttiin. Öystein Kristiansen
on sittenkin edelleen pelissä mukana pitänyt Haldenia ja näinhän se asiaan tietysti kuuluu. Ja näin tuota tilannetta tässä eteenpäin kelaten toteamme, että hetken päästä me olemme olleet täällä reilun 3 minuuttia 21. Joukko tuli siinä ihan yksin. Siinä ei ollut ketään apuja tässä mukana ja se on Leksands UK. Ja nyt näyttää, että enempää ei sieltä ole tähän hätään tulossa. Sitten vasta tuolla kauempana tulee näitä, joten me päätämme tähän ja siirrämme jälleen muihin asioihin. No niin, siellä oli Vaajakosken Terä, Vehkalainen Veikot kärkikaksikko ja me tiedämme sen, että nämä kaksi ovat olleet samalla hajonnalla. Se selittää sen, että olivat hieman irti. Myös Kalevan Rasti, Tommi Tölkkö, Halden, Öystein, Kristiansen, Lapua, Petri Saari, Ikalisten nouseva voima Vesa Taanilla ja Turun metsänkävijöiden Manu Mutka siellä leimasivat. Ja nyt on Jani Lakanen vauhdissa. Siinä kun Antero lopetti, oli joka tapauksessa käynyt niin, että tuo Janne Salmen vetämä letka oli jäänyt lisää. Joo, ja tästä jatkosta voidaan nyt todeta, paljastaa sen verran, eli tämän vipun jälkeen hajontoja on sillä tavalla, että Kalevan Rasti ja Vaajakosken Terä ja Turun metsänkävijät juoksevat loppuun asti samoja hajontoja ja sitten taas Halden ja Vehkalainen Veikot muodostavat oman parinsa. Eli Vaajakosken Terä, jos nyt ajatellaan, että Jani on parhaassa vauhdissa, niin todennäköistä on, että siitä sitten hyötyvät Kalevan Rasti ja Turun metsänkävijät. Kärkijoukkueesta 4 lyhyelle osuudelle, jossa vielä lamppua tällä kelillä tarvitaan, on lähdössä Terältä Jarmo Puttonen. Vehkalahti asettaa sinne Jonne Lehdon. Kalevan Rastilla Jonne Lehdon varusmiestoveri urheilukoulusta eli Hannu Airila. Sitten sieltä Haldenilla erittäin kova mies Tiiumilassa ankkuriosuuden juossut Ture Sandvik ja Lapuan Virkiällä ehkä hieman kirjoittamattomampi kortti Mikko Patana. Ja takaisin maastoon. No niin, olemme täällä, josta järjestäjät käyttävät nimitystä Palaneen metsän alue, eli poltetun maan taktiikkaa täällä voisi nytten Lakanen harjoittaa. Mitä se sitten tarkoittaa? Niin, tässä on nytten jälleen se tilanne, että molempia puolia aukkoa juostaan ja aika mahdoton sanoa nyt, että mikä on absoluuttinen tilanne. Tässä on hajonta ja tosiaan niin kuin sanoin, niin Kalevan Rasti ja Vaajakosken Terä, Turun metsänkävijät juoksevat yhtä hajontaa ja Halden ja Vehkalainen Veikot toista hajontaa. Ehkä juoksevat eri puolilla tätä hakuaukkoa. Saisitko päätellä hajonnoista, sinulla on hajontakartat siellä, että kumpi letka voisi juosta tällä vasemmalla ja kumpi oikealla? No tämän ajatuksen mukaan vasemmasta reunasta olisi odotettavissa Vaajakosken Terä Jani Lakanen täältä alakulmasta ja sitten Haldenin vetämä porukka niin kulkisi sitten kuvaruudun oikeaan reunaan. Mutta toki tuossa on hajontaerot sen verran pienet seuraavaan mäkeen, että on mahdollista, että hakku ylitetään jopa yhtä jalkaa ja sitten vasta mäelle noustessa niin porukka hajantuu 2 ryhmään. Ja pitää muistaa myös se, että tässä ollaan nyt ehkä kaikista hankalakulkuisemmalla alueella, eli varmasti jo kohtuullisen väsyneet pitkän yön miehet mielellään hakeutuvat noille valmiille urille, joita 2 ensimmäisen osuuden juoksijat ovat tehneet. Varmasti näin on. Hajonta on sillä tavalla nyt mielenkiintoinen tässä tilanteessa, kun tiedetään, että Jani pitää kovaa vauhtia ja pystyy ehkä itse kontrolloimaan ajatuksia ja tekemisiä ympäristöä, mutta sitten takana tulevilla niin voi olla vaikeuksia lukea siinä vauhdissa karttaa ja saatika sitten, että siitä jotakin vielä itselleen saa ajatuksia tulevista maastokohteista, niin se voi olla se tekijä, että jos ei olekaan
samaa hajontaa kuin Janilla, niin voi tulla se klassinen bummi, kävin väärällä hajonnalla. Yksi asia, mistä voidaan olla ihan varmoja, niin minkälaista hengähdystaukoa Jani Lakanen ei tarjoile, koska tämä kuuluu nyt nimenomaan terän taktiikkaan, että tällä osuudella yritetään päästä irti, koska Jarmo Puttonen on suunnistaja, jonka etenemisvauhdissa ei ole juuri eroa riippumatta siitä, juokseeko hän yksin vai letkassa. Joo, Jarmo Puttonen pystyy erinomaiseen suoritukseen myös yksin ja varmasti se on nyt sitten Janin tavoite tässä, että Jake pääsisi pienen kaulan turvin, mutta kyllä kovaan paikkaan Jake joutuu siellä. Tour de Sandvik varmasti on lähituntumassa ja tokihan siellä sitten on muitakin kovia nimiä, mutta mielenkiintoista nähdä, miten nuoret Jonne Lehto ja Hannu Airila selviävät tästä. Nimenomaan tässä on kokeneita miehiä ja sitten nuoria nousukkaita. Jonne Lehdon piti aloittaa tänään Vehkalahden viesti, mutta hän on kärsinyt päivän mittaan kovista vatsakrampeista ja sen takia lääkärin todistuksella vielä tuon virallisen ilmoittautumisajan jälkeen saatiin juoksujärjestystä muuttaa. Tuomarineuvosto käsitteli tuon hakemuksen ja hyväksyi sen ja Lehto on nyt tässä muutaman kilometrin lyhyemmällä ja sikäli fyysisesti helpommalla osuudella. Ja jos ihan nimiä katsotaan, niin kyllä Halden on kaikkein vahvimmilla, jos pelkkiä nimiä tuijotetaan, mutta tietysti sitten kun on lyhyt vaativa osuus, niin siinä sopivilla hajonnoilla ja onnistumisella niin tietysti on mahdollista pysyä ainakin tuntumassa. Mutta toki tätä kolmatta osuuttakin on vielä jäljellä 4 kilometriä ja paljon voi tapahtua, mutta kyllä tuo Jani Lakasen meno nyt on vakuuttavaa. Ja sitten tietysti tämä Kalevan rastin loppu, jos aletaan vähän jo ennakoimaan sitä, kun päivä tässä pikkuhiljaa valkenee, että mitä sen jälkeen tapahtuu, niin sehän on erinomaisen kova ja siellä sitten viimeisenä on Thierry Sursaut, maailmanmestari viime vuoden Jukolan ratkaisi. Ja tässä pikkuhiljaa katseet kääntyy tietysti näihin loppupään miehiin, kun alkaa nämä 2 lyhyttä osuutta ja sitten valmistaudutaan ratkaisupätkille. Tuossa aikaisemmin puhuttiin siitä, että aina Jukolassa huippujoukkueet ovat hankkineet käyttöönsä vanhoja maastosta olevia suunnituskarttoja, mutta kuulimme eilen, että usealla huippujoukkueella on käytössään myös tietokone, jonka kautta seurataan tätä TV-lähetystä, eli näin se maailma muuttuu ja kehitys kehittyy. Joo, ja sen takia tietysti meidän on oltava aika tarkkana, että mitä me kerromme hajonnoista ja tietysti karttojakin vasta näytetään ikään kuin jälkikäteen sitten. Se liittyy nimenomaan tähän fair playhin, että kaikilla on tasapuoliset mahdollisuudet kilpailla voitosta. Huonostihan siinä käy, jos meidän juttuja uskoo, että olisiko niin varmasti Christian Sad ottanut liian totisesti. Ääni on varmasti pois kyllä, että kuvaa seurataan tiukasti. No tässä on taas pieni tauko, vajaan 2 kilometrin päästä saamme tuon todellisen kärjen tilanteen seuraavalta rastilta. Otetaanpa hieman näitä työpaikka- ja kuntojoukkueita. Tämä oma taiteenlajinsa on näiden joukkueiden nimeäminen ja siellä on varsin hauskoja joukkueiden nimiä. Sinä olet, Pekka, sieltä joitakin poiminut. Niin, olisi mielenkiintoista tietää muun muassa miten Nuttus-Kehvelit ovat yöstä selvinneet tai Ukkoslahden Kojootit. Miten Lia Eksy 1 pärjännyt, puhumattakaan Luiskaotsista. Monenlaisia. Kelpomaisterit ovat myös matkassa ja sitten tuolta Eestin suunnasta on tämmöinen hauska nimi kuin OK Pölvä Kobras. Pölvä taitaa olla kylläkin joku paikkakunta siellä puolella. Herrasmies suunnistajat ja Otto-pojat ovat peräkkäisillä numeroilla myös matkassa. Ehkäpä jopa samassa letkassa tällä hetkellä. Todennäköisesti osuudella 1-2.
tämä on todellista selviytymistaistelua monille puulakijoukkueille, koska radat ovat tosiaan aivan samat kuin näille huippujoukkueille. Ja eräs kilpailuaihe onkin ollut se, että kuka jää viimeiseksi tässä kilpailussa, ja jonkunlaista mittakaavaa, missä mennään, niin saa siitä, että kun esimerkiksi viime vuonna Kalevan Rastin voittajajoukkue paineli Jukolan alle 7 tunnin, niin viimeiseksi jäi viime vuonna Tukkisijat-niminen joukkue, jonka aika oli muutama minuuttia vaille 20 tuntia. Joo, eli tämä kilpailu tulee jatkumaan Kärin maalin tulee jälkeen pitkälle sunnuntai-iltapäivään, ja siellähän on monenlaisia sankaritekoja sitten, että kyllähän suurimmalle osalle tämä Jukolan läpipääsy on se voitto. Muutama vuosi sitten viimeiseksi jäi Äänekosken sarjakuvan seura 24,5 tunnin ajalla, ja se oli hetken jopa kilpailun voittaja, koska tämä tuloslaskentajärjestelmän tietokone ei ymmärtänyt sitä, että jollakin joukkueella voi mennä yli vuorokausi aikaa. Ja tässä on tyypillinen tilanne nyt vaihdosta, kun kaveri on nukahtanut teltalle ja sitten huudellaan täällä, että ei jatkajaa löydy. Tämä on yksi Jukolan suola, tämä asetelma maailman parhaat suunnistajat versus kuntoilijat samassa maastossa. Ratamestarilla on ilmeisesti joitakin konsteja, millä hän yrittää ikään kuin tyhjentää tuota maastoa näiden huippujoukkueiden jaloista. Joo, siihen on mahdollisuuksia juuri näillä putkipätkillä, että välillä osuuden keskellä saattaa olla putkipätkä, joka ei ole hajontaa edellisten osuuksien kanssa, ja näin pääsee huiput sitten neitseelliseen maaston osaan. Ja nimenomaan kuntosuunnistajilta on tullut paljon positiivista palautetta, että he haluavat kilpailla huippujen kanssa samoilla radoilla ja haluavat näitä haasteita. Ja Matti Viitasella haastattelu jälleen valmiin. Niin, täällä ovat ne kuuluisat varusmieskaverit, jotka ovat lähdössä yhteen jalkaa tuolle 4. osuudelle. Jonne Lehto, vatsakramppeja, onko vielä? Ei ole. Lähdit kuitenkin tuolta ensimmäiseltä osuudelta pois ja valitsit vähän tämmöisen lyhyemmän 4. osuuden, millä mielellä tällä hetkellä maastoon? Hyvillä mielillä. Saattaa olla niin, että joudut ensimmäisenä tai toisena. Kestääkö pää? Toivotaan, että kestää. Niin, Hannu Airila ensimmäistä kertaa Kalevan Rastin ykkösjoukkueessa Jukolan viestissä. Tiumilassa meni hyvin. Miltäs mielellä nyt? No, kunhan pääsisi tonne metsään. Ei meillä malttaa odottaa ollenkaan. Ei meinaa malttaa odottaa? Ei millään. Mitä odotat 4. osuudelta? No, pidetään siellä Jonnen kanssa hauskaa. Kuinka hauskaa? Tosi kivaa. Kiitos. Kiitos. Ja nämä olivat sitten niitä kimppakivapoikia ilmeisesti. No niin, siinä varusmiesveljekset, kaunopuheiset sellaiset, yhdessä sulassa sovussa painuivat verryttelemään, ja voisi kuvitella, että siellä Heinalan tuvassa on spekuloitu tätä kilpailua viime viikolla aika ahkerasti. Ja nyt on juuri se tilanne, että emme voi paljastaa, että minkälaiset hajonnat kaveruksilla on, mutta varmasti jos yhtä matkaa lähtevät maastoon, niin siinä näitä rastitunnuksia vaihdetaan. Eli jokaisella on mukanaan kartassa nämä rastitunnukset, joilla voit tarkistaa, kun tulet leimaamaan, että olet oikealla rastilla, ja samalla sitten voidaan, vaikka kun mennään kohti ykkösrastia, niin huudella, että mikä tunnus sulla, että mennäänkö samalle rastille. Ja Antero, siellä lamppuja näkyy. Hetken kuluttua selviää minkä osuuden kilpailijoita ne ovat. Tämä ei ole Anteron rasti, vaan tämä on tämä tuttu maastorasti, jossa on se lyhyt väli, ja selvästi muuten nyt huomaa, miten päivä valkenee, mutta varmasti kärkijoukkueet lähtevät seuraavalle osuudelle vielä lamppu päässä. Niin, onko Lakanen saanut harvennusta aikaan? Onko mahdollisesti Östen Christiansen yrittänyt omaa ratkaisua, koska Haldenilla on myös varmasti sama taktiikka.
Nyt Halden kyllä tietää sen, että Kristiansand on tämän kisan osalta pelinsä pelannut. Voiko tässä kisan aikana Halden vähän niin kuin periaatteessa muuttaa tätä perustaktiikkaansa? No mä luulen, että Haldenin taktiikka on aina se, että täysillä eteen, eli karkuun ja riippumatta sitten siitä, että ketä on ympärillä takana. Ja sitä taktiikkaa he tulevat nytten vahvasti noudattamaan, eli nämä miehet, jos mahdollista, niin vielä vaan kovenee osuus osuudelta ja hyökkäävät koko ajan. Ja sitten tämä on, niin kuin viime vuonnakin todettiin, niin muilta enemmän tai vähemmän puolustustaistelua. Ja viime vuonnahan se taistelu kääntyi sitten Kalevan Rastin voitoksi. Ja toivotaan samantyyppistä tilannetta myös tämän vuoden ankkuriosuudelle. Ja näillä kahdella huippunorjalaisjoukkueella Haldenilla ja Kristiansandilla on ollut varsinkin Kristiansandin puolelta kovaa hermosotaa. Anders Nordberg nimittäin Tiumilla alustavalla viikolla ilmoitti, että Halden SK edustaa hänelle kaikkea sitä, mistä hän suunnistuksessa ei pidä. Ja se on lakainen. Ja ei ole aivan kantapäillä ketään. Tämä oli vähän yllättävää, koska Tommi Tölköllä on sama hajonta kuin Janilla, mutta Jani saattaa nyt fyysisesti olla sen verran kovempi kuin muut, että hän pystyy juoksemaan jopa karkuun. Ja tässä on tosiaan tämä lyhyt. Jani sai erikoisen silmävamman. Itse asiassa täällä lähiseudulla siinä Kristiansen. Saari ottaa eri reitinvalinnan, eli Petri Saari kääntyi. No joo, tässä on tämä 150 metrin rastiväli ja siinä ei paljon reitinvalintaa ole. Ja nyt eli sitten lähestytään kohta jo sitten tätä vaihtoaluetta. Jani alkaa pikkuhiljaa kuulla kuulutusta ja se nostattaa entisestään tunnelmaa varmasti. Ja Jani haluaa tulla ensimmäisenä. Yksi rasti on jäljellä ennen viimeistä rastia. Tosin rastiväli on pitkä. Siinä on reitinvalintamahdollisuuksia suoraan vasemmalta. Noin 1,5 kilometrin rastiväliä ja sitten tullaan kovaa vauhtia alamäkiä viimeiselle. Tommi Tölkkö, missä mies viipyy? Vaajakoski, Lapua, Vehkalahti, Halden. Siellä Tommi. Ravinen, Kalevan Rasti. Edellisen osuuden juoksijoita. Siinä on todennäköisesti fyysinen hajonta purru. Turun metsänkävijät puuttuu nyt. Tommin meno oli vähän väsyneen tuntuista, eli todennäköisesti Janin vauhti on ollut vaan yksinkertaisesti niin kovaa, että ei ole kestänyt mukana. 1,5 minuuttia. Eli näitä joukkueita, mitä myös voimme kohta odotella, on esimerkiksi Turun suunnistajat, Delta, Farum, Tiisvilde. Viimeinen varma tieto heistä oli aikaisemmin, että reilu 2 minuuttia oli silloin eroa. Joo, tuskinpa kiinni ovat saaneet, mutta että jos ero on pysynyt noin 2,5 minuutissa Jannella, niin Janne on juossut aivan erinomaisesti, eli samaa tahtia kuin... Paljon mahdollista, että turkulaisjoukkueet ovat löytäneet toisensa tässä vaiheessa iltaa. Niin, sitten ainakin murteet sopivat toispuolijokkeen hyvin yhteen. Jos kohta mutka taitaa tullakin kyllä pääkaupunkiseudulta. Siinä on mutka. Siinä on Manu. Mutka ja kyllä nyt olisi Jannenkin aika tulla. Tosin Jannehan nyt on jättänyt sen kovimman satsauksen jo taakseen ja voi olla, että tämä matka tekee tehtävänsä, että kysymysmerkki on se, että jaksaako Janne loppuun asti, että onko hän... Ja on käytännössä ollut viimeisen kuukauden enemmän tai vähemmän sairaana, eli jokunen millimooli ehkä sieltä keuhkoista on sairasvuoteelle karissut. Joo, että onko Janne tunti 20 kunnossa, että tunnin kunnossa varmasti, mutta usein juuri ne viimeiset
10 minuutit tai sanotaan viimeinen 20 minuuttia on se ratkaiseva ihan samalla tavalla kuin oli Mikael Puuströmille, joka myös on jättänyt sen kovimman satsauksen taakseen, niin siinä lopussa sitten tuli se minuutin ero nimenomaan fyysisellä puolella. Nyt Janne hengitys kuulostaa siltä, että se oli Leksand. Patrick Martner. Janne todennäköisesti niistää nenää vielä tuon yskäisyn päälle. Niin, kyllä se Jannella on sellainen niiskuttava hengitys. Tietysti tässä turkulaisena toivoo kovasti Janne ja sen takia tässä nyt aina ja ihan varmin tuntomerkki on tietysti se oranssi-valkoinen raitapaita. Tosiaan, ja Jani Lakanen lähestyy varmasti ihan näillä hetkillä jo toiseksi viimeistä rastia. Siinä meni Orion, Nurbion. Tobias Nuburn. Tunnettiin aikaisemmin nimellä Tobias Andersson, mutta vaihtoi avioitumisen myötä sitten sukunimeään. Ja on ollut 2 minuuttia hitaampi kuin Jani Lakanen. Simo-Pekka Finkke on ollut toiseksi nopein tälle rastille, 40 sekuntia hitaampi kuin Jani Lakanen, eli Simo-Pekka on juossut aivan loistavasti. Tobias Nuburgkin asuu Göteborgissa, vaikka edustaa UK Orionia, että jostain syystä IFK Göteborg ei ole saanut viime vuosina näitä Göteborgissa. Siinä on Janne. Ja siinä oli Chris Terkelsen myös. Onko Delta myös tässä ryhmässä? Angelniemi ja Tuomo Mäkelä. Hyvin pysyy Panu mukana. Piiparinen on pudonnut. Hän oli pitkään tässä ryhmässä, mutta nyt eroa on niin paljon, että voidaan katsoa. Tässä on selkeästi nyt fyysinen hajonta, eli kyllä tuo Janne meno oli sen verran väsyneemmän oloista kuin Jani Lakasella, että sitä eroa nyt ehkä tulee tuonne 5 minuuttiin vaihtoon. Ja siinä yhteenveto 9 kärjestä, eli Vaajakosken Terä viiltää tällä hetkellä 80-luvun tahtiin ja Jani Lakanen siis tahtipuikoissa. Lisää joukkueita. Siellä on Hiisirasti, Rajamäki, IFK Muuras, IK Haakras-Poikkarna, IFK Uumeo. Juhan Ivarsson ikää taitaa ruveta olemaan 40, mutta hyvin kulkee vielä ja varsinkin kun lamppu laitetaan päähän, niin tämä mies leiviskänsä hoitaa. Joo, Juhan Ivarsson on myös jättänyt tämän kovimman satsauksen taakseen, mutta jatkaa kuitenkin, voisiko sanoa, tällaisella huippukuntoilutasolla. Se on aika tyypillistä huippusuunnistajille, että sitä ei lopeteta kerralla, vaan nimenomaan näissä viesteissä sitten juostaan näitä väliosuuksia ja tehdään kovia juoksuja myös. Ivarsson siellä. Tietääkseni asuu edelleen Trondheimissa, mutta syystä tai toisesta on palannut kasvattajaseuransa. Ja tässä sitten 4. osuus, eli tyystin toisenlainen osuus. Päivä alkaa valjeta, lamppua toki tarvitaan, mutta lyhyt osuus ja sitä myöten sitten seurantaakin tietysti hieman vähemmän. Ja kerrataan vielä nuo 4. osuuden juoksijat tämänhetkisen kärjen mukaan. Terältä tulessa Jarmo Puttonen, Lapua Virkiä, Mikko Patana, Vehkalahden Veikot, Jonne Lehto, Halden, Ture Sandvik, UK Ravinen, Christian Hansen, Kalevan Rasti, Hannu Airila, Ikalisten nouseva voima Jani Ojala, Turun metsänkävijät Martin Sirmais ja Leksands UK Juhan Höi. Tämä oli ryhmää, joka oli 3.35 tai vähemmän kärjestä. Yksi nimi sieltä minun silmini nousee, eli se on Ture Sandvik, ehkä niin kuin astetta muuta suurempaa kaliberiä. Kyllä, ehdottomasti. Ja nyt Jania odotellaan, että nyt voisi vaikka vähän enemmänkin lyödä vetoa sen puolesta, että Jani tulee ensimmäisenä, että vaikka tämmöinen livevetosysteemi tehdään, vai uskallatko väittää vastaan? Niin, että ero onko kasvanut? Niin, tai tuleeko Vaajakosken Terä Jani ensimmäisenä? Minä sanon, että eroa vaihdossa on 1.12. 1.12. No katsotaan. Etkö uskalla tarkentaa?
No joo, mä veikkaan, että sieltä tullaan. No nyt tuli Jani. Sekunnit. Ja kovaa tulee. Ei ole pitkä yö väsyttänyt tätä miestä, maailmancupin johtajaa tällä hetkellä, ja vielä viimeiset sekunnit siitä irti, ja kyllä on vahvan näköistä juoksua. Tiukalla frekvenssillä hän juoksee, mikä on hyvin tunnusomaista Janille silloin, kun lihakset hänellä pelaavat, niin komean näköistä juoksua. Janihan on myös aivan Suomen parhaita maastojuoksijoita, ja kuten tästä kuvasta pystyy päättelemään. Ja takana on 14 kilometriä erittäin vaativassa maastossa, ja askel näyttää tuolta tässä vaiheessa upealta. Ja nyt on henkeä. Terä on takaisin suunnistusmaailman huipulla. Vaajakosken Terä, Jani Lakanen saapuu Sippolan urheilukentälle, ja kokenut, tuore ukko ja ikämies Jarmo Puttonen valmiina lähtemään jatkamaan Jani Lakasen viestiä. Jani lähti matkaan reilu 2 minuuttia kärjestä, ja nytten voisi ounastella, että se minuutti voisi olla tuohon takaa-ajavaan ryhmään tässä vaiheessa. Selvästi tämä mies on nyt hurmoksessa. Harmin paikka tuo Pasi Ikosen selkävaiva. Varmasti siinä kuvan alareunassa manageri Jyrki Saarivaara toteaa tilanteen ja tarkistaa kellostaan. Ja siinä Laukaan koulutoimesta leipänsä nappaava Jarmo Puttonen valmistautuu. 188-senttinen mies ja 76-87 kiloa hieman vuoden ajasta riippuen, mutta nyt ollaan taas varmasti 0,7 alkavissa lukemissa. Ja sieltä taitaa tulla Lakanen. Kalevan Rasti on loppusuoralla. Lamppu on sammunut. Varmaan Tommi on sen tarkoituksella sammuttanut. Mutta ilmeisesti Kalevan Rasti tulee toisena, ja eroa tulee rapiat se minuutti 12 sekuntia. Ei ole ehkä kuitenkaan Kalevan Rasti tämä. Ei, kyllä Tommi tulee siinä, ja perässä tulee Östen Christiansen. Ja Vehkalahti tulee sieltä. Eli Tommi on vetänyt lopun erinomaisen hyvin. Tommi oli hieman kateissa tuossa edellisellä paikalla, mutta Petri Saari. Lapua tuli siinä. 10 sekunnilla heitti tuo arvio tuosta erosta, mutta Terän eduksi vielä se oli vieläkin suurempi. Ja Finke kotiuttaa Vehkalahden Veikot myös hyvissä taka-ajoasemissa. Eli armeijan tupakaverit lähtevät 3 sekunnin välein maastoon. Vaajakosken Terä, Lapua Virkiä, Kalevan Rasti, Halden, Vehkalahden Veikot. Tiedätkö miesten sotilasarvoista, että mikä siellä on marssijärjestys nyt? Eiköhän miten pojat, komentosuhteet menevät? upseerikokelaita molemmat, yleensä urheilukoulusuunnisteet sillä puolella ovat. Mielenkiintoinen osuus edessä. Siellä on kokemusta maailman huipulta ja uutta voimaa. Taanila on väsynyt. Ja väärässä karsinassa. Mutta hyvin on juossut, erinomaisen hyvin. Lapua Virki ja Ikalisten nouseva voima ovat tällä hetkellä suuria yllättäjiä. Ikalisten nousevalle voimalle on pakko antaa tunnustusta. Sielläkin viestiosaamista riittää, että nimet eivät ehkä ole olleet viime vuosina kovin vahvoja, mutta säännöllisesti nouski tuolla kärkikymmenikössä ainakin jossain vaiheessa viestiä aina keikkuun. Kyllä, ja OK Ravinen on mukana edelleen, tämä maineikas 80-luvun huippuseura, voittanut Jukolan viestinkin useamman kerran ja monta kertaa myös Tiimilan. Harmi, että Allan Mugensen ei ole tänään kokoonpanossa mukaan, tanskalais-takavuosien maailmanmestari, joka edustaa Ravinen, ja sen sijaan toinen huipputanskalainen Karsten Jörgensen juoksee heidän ankkurinaan. Siinä on 14 kilometriä tehnyt tehtävänsä. Ja seuraava porukka on sitten se Jannen
Letka ja arvioitiin, että ehkä sitä eroa sieltä tulee Manun mutka, eli ensin tulee... Ja Manu on kyllä väsynyt. Kyllä. Arvioitiin, että noin 5 minuuttia saattaisi olla se Janne Letka perässä ja Manu tässä välissä. Eli turkulaisten kisa johtaa nyt sitten Turun metsänkävijät. Kyllä se vie mehut, pehmeä, risukkoinen, mäkinen, kivikkoinen maasto. Ja takasuoralla nähdään myöskin tussin värit, eli oranssi-valkoista Turun-suunnistajat ja Janne Salmi. Ja kuten kenttäkuulutuksesta läpi kuuluu, myös Janne Salmi on saapunut stadion alueelle. Eli minuutin verran tuo loppuviitoitus näiltä miehiltä vie. Ja siitä mutka nappaa kartan ja on valmiina ojentamaan sen Martin Sirmaisille, nuorelle latvialaissuunnistajalle. Itkumuurista joukkueen numerosta 35 Emit-kortti haettavissa. Eli joukkueesta 35 Emit-kortti haettavissa. 21 oli rintalapussa, se on Leeksan suukko, Patrick Martner. Ja siinä tulee Janne. Juhan Höijin vasta matkaan. Pyrintö. Pyrinnön viestiä toi Jarno Salmelin, joka on 2 edellisenä vuonna ollut Pyrinnön ankkuri Ilkka Leppävuori matkaan. Ja siinä myös Chris Terkkösen kesti Jannen kyydissä loppuun saakka. Ja Matilla varmastikin Jani Lakanen siellä pihdeessä. Niin tuossa Lalle Bruberi odottaa vielä lyhytsanaisen Jani Lakasen haastattelun loppumista tuolla Ylen radioon, niin otetaan Simo-Pekka Finkke. Eli 15 maastoon ja 5. tulit maastosta. Millainen oli pitkä yö? No pitkä yö oli erittäin rankkaa, että loppukilometreillä alkoi tossu painaa. Että tossa 8 aikaa sain vasta tiedon, että juoksen tämän osuuden, että olin valmistautunut 4. osuuteen. 4. osuus ja pitkä yö on ihan erilaisia osuuksia. Miten ehdit sitten kääntää ajatukset tänne tai joudutko tekemään jotain tankkausmuutoksia tai jotain tällaista? No mä lisäsin ihan kylmästi muutaman perunan lisää lautaselle. Montako perunaa? 6. Tuossa sanoit, että alussa Jani veti todella kovaa tiellä, niin oliko se 6. peruna, joka oli ehkä vähän liikaa sitten siinä ensimmäisellä kilometreillä? No, en tiedä, että Jani on kova tiejuoksija, mutta sitten tuolla maastossa niin ei se niin ihmeellistä ollut vauhti. Jani kuitenkin sanoi, että kylmää kyytiä on luvassa, kohta Jani pääsee vastaamaan tähän. Kuka veti siinä vaiheessa, kun oli vaikeaa? No mä vedin silloin, kun oli vaikeaa ja sitten kun alettiin juoksemaan, niin sitten mä tipun. Selvä, tästä Jani haastattelu. Ja tässä on sitten Jani Lakanen, joka tosiaan ennen kuin lähti matkaan lupasi kylmää kyytiä ja aika kylmää taisi olla. No oli se kylmää itsellekin niin kuin pitikin olla, että siinä alussa niin oli just niin vaikea päästä siihen suunnistukseen käsiksi kuin odottikin, että kun lähti kiertää ykkösvälille pitkä väli ja ei oikein tiennyt miten taittelee karttaa ja sillä oli vaikea päästä sisälle suunnistukseen ja sitten siinä tuli pikkasen koukkua heti toiselle rastille ja siinä oli kasassa sitten lössiä ja täytyy sanoa, että siinä tuli parin otteeseen yritettyä vähän karkuun, mutta valittua huonompaakin reitin valintaa ja oltiin aina kasassa sitten se porukka, ketä kaikkea siinä sitten olikaan, en rupea luettelemaan. Mutta sitten siinä niin vaativalla putkella niin täytyy sanoa, että SP veti kyllä tosi hyvin sujuvasti ja mä tarkkailin siinä takana, että ei ollut mitään syytä yrittää kovempaa. Että sitten kun lopussa niin sai sitä uraa alle ja huomasi, että nyt päästiin pikkasen niin kuin karkuun Öysteiniltä ja Saarenpetriltä SPn kanssa ja tultiin just pellolle ylityksi pätkää siihen, niin päätin, että nyt isketään täysillä ja katsotaan päästäänkö karkuun. Ja
sitten mä huomasin, että tämähän onkin ihan loistavaa, että tässä on pari kilsaa, niin ihan täyttä uraa. Ja kyllähän se kelpasi sitten mulle, että mä pystyin ne urat juoksemaan sitten sen verran kovempaa, että siinä se ratkaiseva ero tuli. Että otin tarkasti loput lyhyet välit, mutta silti siinä tuli 20 sekuntia yhdelle rastille koukkua, että suunta heitti justi niin peitteisiä kuusikkoja ja loivia kallioita siinä välissä, tai käytännössä ei ollenkaan nousua, niin ne on tosi hankalia pisteitä, että pari minuuttia joka tapauksessa tuli yhteisövirhettä, mutta olen tyytyväinen siihen, että pystyin todella kuitenkin iskeä loppuun asti, niin kuin oli tarkoitus. Äijä on kunnossa, kiitoksia. Kiitos. No niin, pitkä yön takana ja päivä alkaa valjeta ja vedetään tilanne yhteen, se näkyy myös kuvaruudusta. Eli Vaajakosken Terä ja Jarmo Puttonen on ylhäisessä yksinäisyydessä 4. osuudella. Jos tällaista nimitystä nyt voi minuutin 22 sekunnin etumatkasta sanoa. Taka-ajavassa joukossa Lapuan Virkiä, Kalevan Rasti, Halden, Vehkalahden Veikot, UK Ravinen, Ikaalisten Nouseva Voima, Turun Metsänkävijät jo noin 4 minuuttia kärjestä. Tässä sitten joukkueita toiselta 10, eli 9. oli UK Orion, 10. Leksand, 11. Turun Suunnistajat, Tampereen Pyrintö, Farum, Tiisvilde. Nämä 5 minuuttia kärjestä ja sitten mainokset. Ja todellinen loimittajan unelma haastateltava. Ei tuu. No niin, tervetuloa takaisin mainoksilta Jukolaan ja Antero. Jarmo Puttoselle voi lähettää terveisiä tältä selostamosta, kun kohta tapaatte. Jännittävää nähdä. No niin, tervetuloa tänne rastille nyt sitten ja katsotaan, että mikä on tuo tilanne, kun tuolta kohta lähtee jyrkkää mäkeä tulemaan alas tämä kärkiryhmä. Kuinka se tulee sieltä, niin sitä on vähän vaikea sanoa, mutta me katsomme sitten tilanteen sitä myöten. Se on nimittäin sellainen tulo, että jos siellä jalka lipsahtaa, niin silloin ei tiedä mihin päin oikeastaan menee, mutta suunnistajathan ovat yleensä siitä hyviä, että jalka vieläkään ei näy, vaikka alkaisi olla jo meidän mielestämme aika lailla selkeästi aika, jolloin pitäisi näkyä ainakin. Mutta saattaa olla, että täällä ei valoja enää käytetäkään, eivät kaikki käytä edellisellä osuudellakaan, joten tietysti me voimme odottaa siellä ja lähinnä siellä nyt sitten pitäisi odotteluslistalla olla tietysti Jarmo Puttonen, Vaajakosken. Niin toivottavasti juuri hän tulee, niin silloin saamme tässä tätä suomalaisten kärkiasemasta nauttia edelleen, mutta ei tämä nyt niin mahdottoman pitkä väli ainakaan tuolta Paihdosta tänne ole. Tätä taitaa olla 2 kilometriä, joten ei siinä mielessä niin tarvitse ehkä kovin kauan odottaa, mutta jostain syystä nyt ei näytä kyllä oikein hyvältä. Nyt jotakin liikettä on tuolla ylempänä, vähän ylempänä, pikkuisen liikettä. Että sieltä kohta joku yhtäkkiä tähän syöksähtäisi. Kun etukäteen katsoimme, niin pitäisi olla sellainen selkeä tulo. Ja nyt ollaan aika lähellä. Nyt vaan valitaan luultavasti sitä kohtaa, mistä tullaan alas tuolta jyrkästä, tosi jyrkästä paikasta. Rapsista täällä tietysti kuuluu kovastikin, mutta siinä menee vielä myöskin edellisten osuuksien kilpailijoita, jotka eivät juuri tässä kohdassa ole käyneet. Mutta ei tule niitä hahmoja, joita me tässä eniten odottelemme jostain kumman syystä, niin tässä on nyt pikkuinen semmoinen pälvipaikka, että olisikohan tässä jopa ratkaisun makua tietyllä tavalla. Nyt on nimittäin, me olemme olleet täältä äänessä jo 2 minuuttia ja vieläkään ei kärkeä näy. Nyt täytyy miettiä, että onko sitä, nyt tulee ainakin valoilla joku tuolta mäkeä alas. Nyt tulee myöskin ryminällä. Eli nyt on sieltä juuri tulossa sitten Jarmo Puttonen, Vaajakosken Terä. Ja Jarmo tulee siitä tulee aika lähellä, tulee kyllä seuraaviakin jo, mutta katsotaan nyt. Jarmo Puttonen kuitenkin tulee tähän näin, lukee karttaa vielä tuossa aivan mäen alla.
lukee hartaasti ja nyt pääsee kyllä seuraava selkä niin lähelle, että, tai tätä puttosta niin lähelle, että tuossa Puttonen mennä livahtaa. Ja sitten tulee Halden, sitten tulee Vehkalahti, sitten tulee Lapua. Nämä ovat kaikki aivan yhdessä. Ja tässä ei nyt enää Vaajakoskella ole tuota etumatkaa kuin sellainen 30 sekuntia suurin piirtein. Ja nyt tulee tämä 2, 5, 4, 42 ja 1 Kalevan Rasti siinä ja 29. Siinä on tässä meidän varatussa ajassamme suurin piirtein se porukka, joka on tullut. Ja nyt voitte sitten tehdä tuossa nämä ratkaisut siellä, kertoa nuo joukkueet, koska me emme ehtineet, joten sinne vain. Puttonen edelleen siis kärjessä, mutta etumatka huventunut noin puoleen minuuttiin ja se mitä ounasteltiin on tapahtumassa, eli Ture Sandvik on se, joka komentaa tuota takaa-ajavaa osastoa. Sitten mielenkiintoinen tieto tuolta takaa. Deltalle oli kohtalon osuus myös tuo pitkä yö. Panu Piiparinen vaihtoi 12-15 kärjen jälkeen ja se on kyllä ilman muuta liikaa. Ja mainittakoon Anders Nordberg. 16-29 on Christian Sand jäljessä kolmannessa vaihdossa, eli Nordberg juoksi aivan hyvin, mutta ei nyt mikään huippujuoksu, 5 minuuttia esimerkiksi Jani Lakasta hitaampi. Eli kyllä Christian Sandin yli voidaan vetää ruksit tässä vaiheessa kilpailua. Ja nyt näyttää siltä, että tosiaan Ture vetää Jaken kiinni tuota pikaa ja sen jälkeen varmasti edetään Letka Jenkkaa. Siellä on sellainen putkipätkä tälle osuudelle järjestetty ennen taas hyviä hajontoja ja varmaan siinä sen putken aikana niin joukkueet kasaantuvat ja tosiaan sitten tähän loppuun on ratamestari juoninut erinomaiset hajonnat, joten tilanne varmasti vielä elää ennen vaihtoa. Pekka, onko jotain patenttikonstia olemassa, millä tavalla nämä joukkueet valitaan ja juoksujärjestykset, kuinka ne muotoutuvat? No siinä on paljon sijaa myös juoksijan omille toiveille, eli on tiettyjä sellaisia osuuksia, joita juoksijat haluavat itse palkata. Yleensä nämä parhaat, kovimmat kaverit miettivät ensin, että mikä sopii parhaiten ja mikä on joukkueelle edullisinta ja sen jälkeen sitten näille lyhyemmille osuuksille laitetaan ehkä niitä heikoimpia lenkkejä, jos näin voi yleensäkään sanoa näistä huippujoukkueista. No niin, ja menemme haastatteluun. Heti sen ensimmäiset tunnit ovat mitä jännittävimpiä. Jukolan viesti on noin puolesta välissä. No niin, ja tänne studioon on sitten keräytynyt sellaista suunnistustietotaitoa, että oksat pois. Nimittäin täällä on semmoinen herra kolmikko paikalla. Kalevan Rasti manageri Pöri Vartiainen, Haldenin manageri Kari Arponen ja sitten Deltan manageri Seppo Väliklemellä. Tervetuloa tänne saunan lauteelle. Lämpötila ei ole kovin kova niin kuin täällä sisällä, mutta kisajännitys menee. Kertokaa nyt hyvät herrat ensinnäkin ihan alkuun ennen kuin mennään noihin tuloksiin, missä mennään täällä. Mitä se manageri tekee? Kerropa Pöri, mitä Kalevan Rasti manageri tekee? No kyllähän se tässä meidän lajissa on pitää huolta näiden urheilijoiden harjoitteluedellytyksistä, eli kun ei raha paljon pyöri lajissa, niin tässä nyt järjestellään leirejä, kilpailumatkoja, harjoitteluolosuhteita ja niin edelleen. Että kyllä se oikeastaan rajoittuu tähän. Urheilija ei tarvitse huolehtia tämmöistä päivittäiseen harjoitteluun liittyvistä suurista asioista. Hoitaa vain se henkilökohtaisen harjoittelu. Poikkeako Haldenin managerin toimenkuva tästä Pörin toimenkuvasta? Kyllä se varmasti aika lailla samanlainen pitkälti on. Ja kyllä meillä on samoin tietysti sitä yhteistyökumppanien hankkiminen kuuluu myös managerin vastuulle, totta kai osittain yhteistyössä muiden tahojen kanssa. Puserosta päätellen niin joitakin kumppaneita on löytynytkin tuossa matkan varrella. Entäs sitten Deltan manageri, miltä se siellä vaikuttaa?
No jos me vertaan aikaisempiin tehtäviin niin Angeniemen Ankkurissa ja Turun suunnistajissa, niin Angeniemen Ankkurissa oli hyvin laaja-alainen tehtävä. Että oli myöskin yhteistyökumppanien hankkimista ja tällaista, mutta Turun suunnistajissa oli puhtaasti joukkueenjohtaja ja ehkä Deltassa nyt ollaan sillä välillä, että Pekka Looma auttaa kiitettävästi tässä yhteistyökumppanien hankinnassa, että niitä velvoitteita ei tule nyt hirveän paljon tällä hetkellä. Kun sulla on nyt mikrofoni siinä auki, niin kerropas mitä sun omalle joukkueelle kuuluu. Tuossa äskeisessä vaihdossa taisi olla jotain pieniä ongelmia joukkueen kanssa. Joo, kyllä nyt todennäköisesti maksettiin aika kova hinta Petri Noposen loukkaantumisesta, että Panu Piiparinen lähti 3. osuudelle varamiehenä ja jätin reilu 12 minuuttia tässä, että en nyt ole vielä ehtinyt Panun kanssa juttelemaan, että mikä oli ongelma. Että tasaisesti hän jäi, että voisi kuvitella, että oli jotain fyysistä ongelmaa, että en usko, että pummaamaan pystyy noin tasaisesti. Jokaisella radiorastilla tuli eroa lisää. Joo, mutta 4 osuutta on vielä jäljellä, että viesti on vasta puolimatkassa, vaikka pitkät osuudet on toki tuon yön osalta nyt juostukin sitten. No joo, järjestäjät on ainakin luvannut tämän suunnistuksellinen Jukola ja mä uskon siihen kyllä, mutta kyllä tuota on ihan kärkeä vaikea nousta, mutta ainakin 10 joukkoa vielä kyllä on hyvätkin mahdollisuudet varmasti. No näin itsekin länsi-uusmaalaisen, niin peukaloita pidän pystyssä tietysti, mutta tasapuolisesti kaikkia kannustetaan. Siellä Halden menee erinomaisissa asemissa. Ei ollut tuossa vaihdossa ihan johdossa, kuitenkin kärjen mukana tuli, mutta viestit maastosta kertoo, että siellä Ture Sandvik taitaa nousta kärkeä kohti kovaa vauhtia. Miltä se Kari näyttää Haldenin näkökulmasta? No, tietysti tilanne on, peli on auki, mutta se mikä on mukavinta, niin Halden on edelleen asemissa. Että se on tietysti, koska 7 osuutta juostaan, niin tietysti maalissa sitten katsotaan. Ja kyllä mä sanoisin, että tyytyväinen tähän mennessä. Onko paineita, kun tullaan Jukolaan Haldeen SK-nimisen joukkueen kanssa ja suomalainen manageri? No joo, sanotaan, että ainakin median mielenkiinto on vähän enemmän nyt, koska aikaisemmin Haldenille ei koskaan tietysti suomalaista manageria ollut ja Jukola on kuitenkin edelleen suomalaisten seurojen juhla ensisijaisesti, eli 1000 Jukolan joukkuetta on kuitenkin suomalaisia joukkueita ja silloin tietysti media on ehkä vähän mukavammin kyselemässä asioita, koska tietää, että palvelu tulee äidinkielellä. Mutta sinua ei ole täällä potkittu nilkoille, että maanpetturi läksit Norjaan johtamaan hyvää joukkuetta. No ei vielä, ja sitten pitää muistaa, että meillä juoksee kuitenkin 3 suomalaista myös ykkösjoukkueessa. Se on hyvä, että pidät niistä suomalaista siellä Norjassa hyvä huolta. No Pörje, Kalevera Rasti viime vuoden voittaja, kuinka voitto uusitaan tänä vuonna? No se vaatii 4 jäljellä olevalta urheilijalta erittäin hyvää suunnistussuoritusta. Mutta siellähän on lopussa semmoinen henkilö, joka on tottunut voittamaan. Aivan oikein, että jäähän taas katselemaan, että missä asemissa hän pääsee viimeiselle osuudelle. Hyvä. Onneksi olkoon jo tässä vaiheessa kaikille teille hyvästi tehdystä managerityöstä ja onnea menestystä tähän loppuviestiin. Jäädään jännittämään. Kiitos. Kiitoksia. Niin, täällä on seuraavana oikeastaan vuorossa numero 1205 Vaajakosken Terä 3. joukkueen 4. osuus, mutta Suomen suunnistusliiton entinen päävalmentaja. Mikä siinä paidassa tällä hetkellä on vikana? No, paita on pikkasen tiukka meille toppatakeille, mutta me juostaan siellä 200, että tämä nyt on tällaista kuntourheilua näillä sijoilla ja täytyy tehdä parhaan. Kiva nähdä, että ykkösjoukkueella kulkee kärjessä hyvin. Itse olit siinä vaiheessa Vaajakosken Terän ykkösjoukkueessa, kun Terä viilsi edellisen kerran, eli vuonna 1982 toisella sijalla. Pikkusen jäi silloin vaille. Mitäs tänään käy? No kyllähän tuolla kovia miehiä on tuolla lopussa, mutta varmasti on meilläkin, että pienet asiat ratkaisee. Että kyllä me ollaan puhuttu tätä jo aikaisemmin, että tämä on tämmöinen 3+4 systeemi tämä Jukola vähän nykyään. Että tässä vaiheessa katsotaan ne joukkueet, jotka taistelee kärkisijoista ja tämän jälkeen katsotaan sitten missä järjestyksessä joukkueet ovat. Että varmasti tulee jännittävä kisa, eli täytyy kiirehtiä tuolla maastosta pois, että ehtii katsoa noita loppuratkaisuja. Mitkä ovat ne pienet asiat, minkä tämän jälkeen ratkaisee voittajan? Pienet erot. No se, että kyllähän siellä on maajoukkuekalustoa vähän kaikilla ja isoja eroja ei enää tämän jälkeen oteta kiinni. Ja toisaalta se voisi kääntää niinkin, että pienet virheet maksaa paljon tästä lähtien, että kyllähän tämä niin kutkuttava tilanne on, mutta että tuossa on vielä aika monta seuraa, jotka taistelee ihan näistä parhaista sijoista ja tietysti sitten täytyy olla fyysisesti hyvä päivä, varsinkin ankkurilla, jolla on pitkä osuus, että aika tulee näyttämään. Kyllähän Jani tuossa vähän sytytti joukkoa, että kyllä tuolla meidän talolla oli aikamoinen huuto, kun Jani tuli ja tikkaus viidotuksella oli vähän erilainen kuin noilla muilla, mitä tuossa nähtiin. Sitten vielä lyhyet terveiset Varkoille ja Nikulaiselle selostamoon. Joo, pojat, jatkakaa hyvää työtä.
ollaan kyllä oltu tyytyväisiä lähetykseen ja kyllä urheilukanava on tehnyt hyvää työtä tässä, että kiva on varmasti seurata niidenkin ihmisten, jotka ei tänne paikan päälle pääse, mutta kyllähän mahtavaa on olla täällä Jukolassa paikalla. Että ensi vuonna kaikki paikan päälle. Kiitos OP. Kiitoksia. No niin, OP sovittu palkkio tulee sitten ensi viikolla. Kiitos. Elikkä tilanne on siis se, että Jarmo Puttonen on viime tiedon mukaan edelleen kärjessä Vaajakosken Terän sinivalkoisissa väreissä, mutta takaa-ajava osasto kovaa lähestyy. Monta kertaa tämä lyhyt 4. ja 5. osuus on ollut se, että siinä pitkällä yöllä repeytynyt letka kasautuu jälleen uudestaan. Niin, nämä on lyhkäisiä, mutta vaativia suunnistusosuuksia, eli rastimäärä on kuvassa, mutta Kari Sallinen, maailmanmestari vuodelta 1985, poistui juuri. Niin, piti sanomani, että rastimäärä on suhteellisesti kaikkein suurinta näillä pätkillä, eli tämä on suunnistuksellisesti ehkä kaikkein vaativinta. Ja ehkä tämä tekijä nimenomaan sitten kasaa tätä porukkaa, ja mä uskon, että tämä kuva, joka seuraavaksi tulee maastosta, niin taitaa olla Vipun rasti, niin siellä tämä porukka on koossa, mutta sen jälkeen tulee hyvät hajonnat tähän loppupäähän, pienipiirteisiä paikkoja, ja siinä Kari viittoilee ja lähtee kohta maasto. Onnea matkaan, Kari. Kari on muuten ollut viimeiset pari vuotta selvästi väkevämmässä kunnossa kuin muutama vuosi aikaisemmin. Joo, Kari on päässyt taas harjoittelusta kiinni ja pohkeet ovat kestäneet. Että se on yleensä se vanhan suunnistajan vaiva on, että pohkeet tahtoo vähän vaivata. Ruvetaanpa lyömään tästä joukkueita voittokamppailusta pois. Kristiansandin yli vedettiin jo ruksit aikaisemmin ja oikeastaan Deltalle tehtiin jo sama. Malung on oikeastaan sellainen joukkue, joka tekisi mieli laittaa samaan sakkiin, eli kuinka kaukaa vielä voi nousta voittokahinoihin tässä vaiheessa aamua mukaan? No ei kaukaa lainkaan, eli uskon, että voittajajoukkueet ovat nyt koossa siellä ja siitä porukasta noin kymmenkunta joukkuettahan siinä kaiken kaikkiaan. Minuuttien päästä ei enää päiväsaikaan nousta, kun maajoukkueen miehet on matkassa. Jukola on valtava tapahtuma, sen parhaiten voi aistia tällä kilpailupaikalla. Yksi esimerkki siitä on se, että tapahtumalla on esimerkiksi jopa oma postileima, joka on ollut perinteisesti filatelistien suuressa suosiossa ja on omia postikortteja ja jopa oma postikonttori täällä kilpailupaikalla. Ja siellä makupusseissakin näin kauniina kesäyönä niin voi yönsä viettää ja vähän torkahdella välillä ja vaikka aina vaihtoihin sitten tulla seuraamaan. Ja siinä taitaa olla Tussin kakkosjoukkue. Jani Tamminen tuli vaihtoon ja lähetti Jani Laineen matkaa. Hyvä turpu. Tuossa puhuttiin edellisellä osuudella, että mikä tekee hyvästä suunnistajasta hyvän yösuunnistajan, mutta muutetaan hieman kysymystä, mikä tekee hyvästä suunnistajasta hyvän viestisuunnistajan. No joo, viestisuunnistus on jollain tavalla oma lajinsa siinä mielessä, että siellä on muita suunnistajia hyvin lähellä ja ehkä hyvä viestisuunnistaja osaa hyödyntää juuri näitä muita suunnistajia ja ehkä vähän aistia, että ollaanko menossa yhteisille rasteille. Ja sitten on paljon sellaisia suunnistajia, jotka nimenomaan tekevät parhaat juoksunsa viesteissä, venyvät. Ehkä siinä on myös tätä fiilispuolta, että juostaan joukkueen puolesta ja se tunne sitten tuo ehkä lisää latausta ja myös tällaista ihan keskittymiskykyä, motivaatiota tehdä hyvä suoritus. Henkilökohtainen kilpailu, kun yksin juokset, niin se voi olla vaikeampaa se keskittyminen ja ehkä se motivaatio ei kaikilla löydy niin henkilökohtaisiin kilpailuihin yhtä hyvin kuin joukkueen eteen juostessa. Siinä oli lähikuvassa nykyaikainen otsalamppu. Millä tavalla otsalamput ovat kehittyneet omista
aktiiviajostasi tai jos puhutaan noista 5-60-luvun? No tehot varmasti ehkä vähän lisääntynyt 20 wattia ja ne kaikki akkujen koot ovat pienentyneet, eli ne ovat keventyneet. Ja tosiaan toi lamppu, niin se on mopon valoon verrattava laite ja sillä näkyy erinomaisesti. Ja nyt tullaan sille yhteiselle rastille 10 ja Antero on siellä paikalla. Tavallaan niitulle. Täällä niitulla olemme ja katselemme, että mistä päin nämä miehet tulevat. Nyt jostain syystä on ilmeisesti ollut pikkuisen pumminen taival, kun laskelmien mukaan näiden olisi pitänyt jo ilmestyä tähän meidän eteemme. Mutta tällaisella niitulla silloin tällöin on poikettu tässä. Ja vaikka tämä rasti on ihan keskellä tätä niittua, niin kuitenkin osoitti jo naisten kilpailu sen, että ei tämä suinkaan ole niin yksinkertaista ja helppoa kuin päältä päin näyttää. Nyt tässä odotellaan hetki vielä. Minusta tuntuu, että kohta siellä näitä kärkijoukkueita alkaa ilmestyä. Kun me olimme edellisen kerran, niin silloin oli Vaajakosken Terä ja Jarmo Puttonen kärjessä. Ja nyt katsotaan tuonne tarkasti tämän pellon nurkkaan. Sieltä pitäisi nimittäin, jos oikeasta suunnasta tulee, niin tämä ratkaisun ilmestyä tähän näköpiiriin. Sen verran kuitenkin meillä kuitenkin on vielä tässä mahdollisuus tutkia. Eli nyt on aikamoinen koostumus. Ilmeisesti tulee useampia joukkueita nyt yhtä aikaa tähän. Tietomme mukaan siellä on kärkikaksikko. Nyt näkyy ensimmäinen valo. Ja siellä sitten mies käy ryömysilleen siinä matkan teossa. Ja numero 2 Halden tulee. Eli Haldenilla tulee sitten Sture Sandvik, kokenut viestinviejä. Sen jälkeen tulee sitten taas pari. Sitten tulee Kalevan Rastin, siellä Hannu Airila. Sitten tulee numero 42 Lapua Virki ja Vehkalahden Veikot. Tulee sitten saman tien siinä Timo-Pekka Finkkeviä ja Vaajakosken Terän. Jarmo Puttonen tulee nyt. Ja näin tämä rykelmä on sitten vähän hajonnut ja nyt on tulossa tietojemme mukaan sieltä seuraava joukkue ja numero 29 on tuo joukkue, joka tähän kaartaa ja tämähän on UK Ravinen, joka on jälleen lyöttäytynyt tähän huippujoukkueiden mukaan. Tällainen on tämä näkymä täällä ja nyt ei tietojemme mukaan seuraavista ole vielä minkäänlaista tietoa, joten siirrymme tästä eteenpäin ja pojat kommentoivat. No niin, Puttonen on edelleen kärkiletkassa, mutta nyt sen toisessa päässä, eli tuolla häntimmäisenä. Ehkä hieman yllätyksellistä on se, että UK Ravinen on tässä vaiheessa paras ruotsalaisjoukkue. Toki erittäin perinteikäs ja menestyksekäs seura, mutta oli parhaimmillaan 80-luvulla. Ruotsalaisilla on ollut pientä alavirettä ehkä seurapuolella viime vuosina. Tämmöisiä samanlaisia tähtisikermiä ei ole sinne kasailtu kuin Suomeen ja Norjaan. Joo, pitää paikkansa ja ehkä se ruotsalainen seurakulttuuri ei suosi ehkä sitä suuntausta, mikä tällä hetkellä on, että kootaan joukkueita, voisiko sanoa ympäri maailmaa, että siellä nyt ehkä enemmän sitten pyritään omin voimin pärjäämään. Toki siellä nyt paljon ulkomaalaisia on myös ruotsalaisissakin seuroissa, mutta ehkä se trendi on vähän toisen tyyppinen siellä. Ja nyt tämän yhteisen rastin jälkeen, Haldenhan johti 11 sekunnilla, niin tullaan tosiaan näille hajontarasteille ja siinä on 4 lyhyttä, erittäin vaativaa rastiväliä ja niissä on hajontoja. Niitä ei paljasteta nyt kenellä mitäkin on, koska sitten vielä seuraava osuus juoksee näitä samoja hajonta, eli 4. ja 5. osuus ovat hajontapareja. Ja
kun tultiin tälle rastille, niin tässä oli noin 2 kilometrin putkipätkä, joka tätä porukkaa kasasi. Mutta jotenkin vaikuttaa nyt siltä, että Tuure on ottanut komennon ja letka venyy tälle rastille. Juostiin aika pitkä matka polkua, tietä, helppoa suunnistusta ja siinä Tuuren fyysinen voima on tullut esille ja nyt ratkaisee suunnistus. Ja miten, jos kovin hapoilla on vedetty Tuuren perässä nyt tälle rastille ja sen jälkeen tulee lyhkäisiä välejä, niin on mielenkiintoista nähdä varsinkin miten näiden nuorten poikien Hannu Airilan ja Jonne Lehdon pinnan pitää tässä tilanteessa. Suunnistus on vaikeaa, kun olet väsynyt, et jaksa ajatella, et keskittyä ja mietit, että nyt pitäisi juosta kovaa ja et jaksa. Ja tulee muita ajatuksia mieleen. Pummi on lähellä. Airilalla on tässä tiukka paikka. Siinä on hieman samantyyppinen tilanne kuin viime vuonna 6. osuudella Simo Martomaalla. Eli pitää tuo ero Haldeniin siedettävänä ja inhimillisenä. Että se ei saa nyt repsahtaa tässä missään tapauksessa. No, tämä on nyt sitä puolustustaistelua, mistä viime vuonnakin oli puhetta, että Halden hyökkää ja muut puolustaa. Ja nyt ainakin vielä puolustus toimii ja nyt pitäisi kestää noin vartti-tunti tiukkaa suunnistusta ja sitten helpottava vaihtoviitotus ja 5. osuus. 4 minuuttia tulee täyteen kärjen käynnistä ja minä sanon nyt, että meillä on 6 voittajasuosikkia ja jos ne ei nyt rukseja ylitse, niin jonkinlaiset sulut laittaisin ehkä vielä Lapua Virkiä ja UK Ravinenin ympärille tässä vaiheessa. Eli Halden, Kalevan Rasti, Vehkalahti, Vaajakoski. Siinä varmasti joukkueita, joita pitää tiukimmin seurata. Kyllä, ja jos vähän ennakoidaan, niin tämä 5. osuus on tosiaan hajontapari tämän kanssa samantyyppinen. Et ehkä siellä ei vielä ratkaisua tule, mutta ja nytten metsänkävijät, paras turkulainen. Niin, seuraava osuus ei ehkä vielä ratkaise tätä kilpailua, mutta sitten 6. osuus on jo pitkä, raastava osuus ja uskon, että 6. osuudella sitten tämä pudotuspeli todella alkaa. Ilkka Tavuori ja Tampereen Pyrintö johtaa tätä joukkoa. Siinä oli Leksands UK, UK Orion, Farum Tiisvilde pienestä kalastajakylästä Tanskasta tuleva joukkue on monesti ollut aika hyvä, mutta ei aivan tuonne riittävän kärkeen. Tämä on aivan heidän parhaita sijoituksiaan tällä hetkellä. 11 tässä vaiheessa viestiä ja Ikaalisten nouseva voima 12. No niin, ja nyt me tullaan rastille numero 13 ja tässä on hajontoja ollut ja hajonnat vielä jatkuu tämänkin jälkeen ja tämä on juuri sitä pienpiirteistä ja vaativaa loppumatkaa, jossa varmasti ainakin pieniä eroja syntyy. Se on melkein voisi sanoa 100% varmaa, että erot nyt suurenevat tässä loppumatkalla. Ja kyllä tässä melkein jalkapohjia polttelee, että pääsisi tuonne valkenevaan metsään juoksemaan. Eilen kävimme tuossa rastilla ja oikeastaan minun mielestä tuo maasto oli kaikista kauneimmillaan näillä paikkeilla. Joo, kyllä. Eli täällä on todella kauniita mäkialueita, jos sitten on näitä vähän vaikeampia notkoalueita, joissa on tiheää kuusikkoa ja paikoitellen sitten hakattua metsää ja suota. Todellakin nämä on näitä kauniita mäkialueita ja rapakiveä, joka on tyypillinen erikoisuus täällä näillä alueilla, niin tätä rapakiveä on joka puolella. Haakarspoikkarna leimaa 5.37 kärjestä Maalung 5.41, Angelniemi 5.42, MS Parma ja MM-mitalisti Juha Peltola 5.43, UK Denzel 5.44 ja siinä on Sandvik ja nyt kello käyntiin. Jos tuo 11 sekunnin ero on esimerkiksi tuplaantunut, niin sillä on jo merkitystä silloin. Tai joka tapauksessa jo nyt pitää sanoa, että Airila ja kumppanit joutuvat tuolla suunnistamaan koko ajan edes Sandvikin paitaa ei enää näy. Joo, ja tässä on tosiaan hajonnat, ja kun olet ensimmäisenä, niin hajonnalla on helpompi mennä, silloin sulla ei ole sitä
edellä olevaa paitaa, joka mahdollisesti vähän ohjailee ja vie jopa väärälle hajonnalle. Ja uskon, että tässä on Sandvikin selkä näkynyt ja se on ehkä vaikuttanut sitten Airilan ja kumppaneiden suunnistukseen ja se näkyy nyt näissä sekunneissa. Nähdäänkö tässä nyt kuitenkin vielä, että mikä on miehen ja pojan ero? No kyllä nämä on just niitä paikkoja, että missä kokemuksella on iso merkitys ja juuri sen tajuaminen, että tässä on viimeiset rastit jäljellä ja tajuaa sen, että varmasti on hajontaa, että nyt pitää keskittyä siihen omaan tekemiseen, eikä siihen että nyt pitää saada Sandvik kiinni. Puttonen vetää. Kokemuksella Jake on varmasti suunnistanut tarkasti nämä vaativat rastit. Lapuen Virkiä tulee perässä. Ja Airila sieltä tulee sieltä tupakaveri. Lehto edellä ja onko sillä Ravinen? Kyllä. Ja me tiedämme, että tämän jälkeen pitäisi olla 3 minuutin tauko, eli otamme mainoskatkon tähän väliin. Tervetuloa takaisin Sippu Jukolaan ja odotuksessa hajontapari 4. osuudelle, eli 5. osuus sillä mittaa 7,5 kilometriä viiva 7,7 kilometriä hajonnasta riippuen ja Antero on 3,2 kilometrin kohdalla ja maastokuvaa saamme 5 kilometristä ja 6,1 kilometristä ja nyt tämä osuus juostaan hieman nopeammin. Paitsi sen takia, että lamppua ei tarvita, niin sitä ei todellakaan ole mukana, eli mitään lisäpainoa ei ole. Ja myös jonkin verran noita 4. osuuden miesten uria on apuna. Joo, ja näillä hetkillä pitäisi Tuuren ilmestyä viimeisen rastin tuntumaan ja siitä sitten jäädään jännittämään tätä jatkoa. Ja Erik Axelsson on Haldenin jatkaja. Ja Sandvikia odotellessa palataan tänne edelliselle rastille. Viimeksi ero oli 4,5 minuuttia ja se kasvaa koko ajan. Eli Turun metsänkävijät ja Martin Sirmais on ehkä todennäköisin saapuja tälle rastille. Sieltä mies tuleekin kuin tilauksesta. 5.02 eroa tässä vaiheessa. Jälleen lamppu lähestyy. Kyseessä on 8. joukkue. Se on ilmeisesti tämä 3 hengen ryhmä, ellei sitten hajonta ole heitä heittänyt erilleen. Leppävuorisella ainakin on hänellä Farum Tiisvilde ja 21 leimaa ensimmäinen, se on siis Leeksans. Ja siinä on 2-vuotiaan Sigurd-pojan isä Ture Sandvik. Ja jälleen eletään näitä ratkaisun hetkiä, eli tätä tuttua puuhaa lasketaan sekunteja, että paljonko Halden on karussa muita ja onko muilla mahdollisuuksia. Viime vuonna muistetaan Antti Harjun hurja juoksu juuri tällä vastaavalla osuudella. Ja Antti joutuu vastaavaan tilanteeseen jälleen kerran takaa ajamaan ja toivotaan, että viimevuotinen juoksu tulee uusittua. Ja kohta tulemme saamaan erittäin rauhallisen ja analyyttisen haastattelun lausunnon, kun Ture Sandvik ehtii mikrofonin äärelle. Mietiskelevä tyyppi tämä mies, joka on kylmähermoisena miehenä monesti käytetty myös ankkuriosuudella. Tänä vuonna menetti loppukirissä Tiumila voiton 2 sekunnilla Södertelille. Siellä oli varsin erikoisia sattumuksia ankkuriosuudella. Tiumilan ankkuriosuus juostaan putkiosuutena ilman hajontaa ja Södertelin Nykvarnin tsekki-ankkuri Petr Losman käytännössä odotteli Sandvikin mukaansa.
Ja samalla odotellaan seuraavia joukkueita. Puttonen vetää letkaa edelleen, mutta siinä Lapua on aivan kannoilla ja Ravinen ja melkeinpä rohkenisin epäillä, että Puttonen ei toisena maaliviivalla leimaa, mutta käytännössä sillä ei ole mitään merkitystä tässä. Tämä letka pysyy kasassa ja sen toteaa myös Terän manageri Jyrki Saarivaara. 39 minuuttia 45 sekuntia on lähdöstä kulunut, kun Sandvik leimaa ja lähettää hetken kuluttua Erik Axelssonin matkaa. Ja siellä Virkian Mikko Patana, joka on tehnyt erinomaisen juoksun tällä osuudella. Juoksee missä ovat Lehto ja Airila. Se on viileän aamun kuuma kysymys. Tämä on juuri hienoa. Ravinen juoksee Puttosen ohitse viitoituksella. Niin, tämä on hienoa juuri Jukolassa, että yksi maailman parhaista suunnista, Ture Sandvik, juoksee 37.26 ja Mikko Patana, niin tuntematon suuruus ainakin toistaiseksi, niin lähes samaa tahtia, minuutin heikomman ajan, mutta kuitenkin niin aivan mahtava juoksu. Airila nousi takaisin tähän letkaan, eli hän on myös saavuttamassa hyvää vahtia Puttosta ja onko siinä myös Jonne Lehto? Se selviää meille kohta. Ei ole Lehto vielä, eli varusmiehet saivat tehtyä pesäeron toisistaan kuitenkin viimeisellä kilometrillä. Eli Airila nousi tähän porukkaan ja Lehto putosi ja tämä on ehkä hyvin merkityksellistä. Ukko Ravinen ehti tässä livahtaa kolmantena 1.33 kärjestä. Ravinenilta Christian Hansen antaa vietti Magnus Johanssonille. Vajakoski 4. Jarmo Puttonen, Heikki Nousiainen ja Kalvarasti 5. Hannu Airila, Antti Harju. Tämä nelikko on tuossa noin 1,5 minuuttia kärkeä jäljessä. Kärki siis neljännessä vaihdossa Halden Ski Club, Ture Sandvik. Lapuan Virkiä 1.25 jäljessä, UK Ravinen 1.33, Vajakosken Terä 1.37 ja Kalevan Rasti Hannu Airila leimaa 1.41. Ja tässä vaiheessa on mielenkiintoista kuulla, mitä maastossa on tapahtunut. Jonne Lehto tulee juuri vaihtoon myös. Ture Sandvik, är det så att man nu kan säga allt är klart, ni kommer att vinna? Nej, det vet vi gott att det inte är. Din egen tävling idag, hur såg det ut, hur kändes det? Ja, det kändes okej. Jag fick lite dålig vägvalg till första post, så det var en god gäng samla. Och jag låg stort sett i tät. Jag fick inte intryck att det var så mycket gaffling. Så ja, jag väntade på att det kanske skulle sprida sig lite och att det öppnade sig en möjlighet till att slippa undan, men det tog lång tid för den möjligheten kom. Och så på ett streck så klarade jag att få en liten lycka som gjorde att ja, jag höll till. Men i det stora hela är du nöjd? Ja, jag är gott förnöjd med löpet mitt. Näin siis Ture Sandvik, joka sanoo, että hän pääosin on tyytyväinen tuohon juoksuunsa. Hän myöskin totesi, että hän odotti, että aikaisemmin olisi tullut mahdollisuudet, jossa olisi voinut tehdä ratkaisuja. Ne tulivat kuitenkin melko myöhään. Hän myöskin heti alkuun sanoi, että tilanne ei missään nimessä ole sellainen, että tämä kilpailu olisi ratkennut. Kaikki on vielä mahdollista. Näin siis Ture Sandvik. Jatketaan suoraan tästä Jarmo Jake Puttosen kanssa. Kärjessä metsään tulit neljäntenä ja 1,5 minuuttia 40 sekuntia Tureen eroa, niin kyyti oli kylmä. Kyllä siellä kovaa mentiin, että varmaan olo oli samanlaista mitä Janin letkassa siellä perällä edellisellä osuudella. Että kyllä siellä lopussa niin oli kovilla. Varkoin Nikulainen parivaljakko tuolla selostamassa arveli, että
kokenut suunnistaja selvisi ehkä reitistä vähemmillä virheillä, eli siinä kun nuoremmat pojat. Tiedätkö siitä mitään? No rata oli vaikea ja heti alusta kyllä oli tämmöisellä ketullakin, niin pikkasen tuli semmoista hermopummia ehkä minuutin verran tuossa 3 ekalla väliä. Ja kyllä siellä vaativaa oli, että ne mitä näin kavereita ympärillä, niin en nähnyt muuta Haldenin menevä ihan suoraan, että kaikki muut pikkasen koukki siellä, itse mukaan lukien. Tästä eteenpäin terä viiltää siellä Heikki Nousiainen, Jouni Kaheliin ja sitten vielä Jonne Lakanen. Kestääkö kantti loppuun asti? Joo, kyllä tässä varmaan niin kuin suurin S-arpa on raavittu, eli minut on raavittu, eli kyllä tässä kovia jätkiä on jäljellä ja niin kuin ennen minuakin oli. Kiitos. Kiitos. Kuvaruudussa 4. vaihdon tilanne 9 ensimmäisen joukkueen osalta. Niiden lisäksi vaihtoon on tullut myös Leksands UK 10. Se on tuossa Farum Tiisvilden vetävässä letkassa mukana. Halden siis johtaa sitten noin 1,5 minuutin etäisyydellä 4 joukkuetta. Todellinen yllättäjä Lapuan Virkiä, toinen yllättäjä UK Ravinen ja Vaajakosken Terä ja Kalevan Rasti. Sitten Jonne Lehto reilu minuutin joutui antamaan tasoitusta. Vehkalahti siis 6. Turun metsänkävijät, Farum Tiisvilde, Tampereen Pyrintö, Leksands UK siinä 10 kärki. Ja lisäksi vaihtoon on tulleet myös 3 ruotsalaisjoukkuetta, IK Hakkarspoikkarin, Malungs UK Skogsmordarna ja UK Orion sekä Mynämäen Liedon seudulta tuleva MS Parma. Näillä joukkueilla eroa kärkeen noin 6 minuuttia. Ja Matti nopeana miehenä on haalinnut lisää haastateltavia. Niin, Pekka Nikulainen tuossa selostamassa sanoi, että tämä on sitä Jukolan viestin hienoutta, eli vähän tuntemattomampi mies Mikko Patana menee kärjessä ja siellä maailmantähdet Ture Sandvik muun muassa on melkeinpä jopa hätää kärsimässä. Taitolaji. Siellä täytyy tehdä tarkasti töitä ja näin ollen se tarjoaa hieman mahdollisuuden myös tulla mukana ja passailla osittain sitten, että tarkasti vaan koko ajan lukea missä menee. Itse lähinnä pyrin vaan koko ajan tietää missä ollaan ja annoin muiden vetää. Jake Puttinen tuossa sanoi, että rata oli vaikea, oliko se sitä? Kyllä se oli vaikea. Piti ottaa tosi tarkasti ja välillä oli tosi peitteistä. Lapuan Virke on liikkeellä numeroina 42, eli sijoitus oli se viime vuonna ja tällä hetkellä ihan kärjen tahdissa. Mikä on Lapuan Virkeän sijoitus tuossa maaliin tullessa? Mä veikkaan, että 14. 14, että sen verran annatte vielä periksi. Kyllä. No, mä en tiedä minkälaiset erot siellä on, mutta kyllä siellä on todella kovia ankkureita. On meilläkin kova joukkue, mutta realistisesti niin. No, mä sanon 14-10. Selvä, pian näemme kuin käy. Kiitos. Kiitos. No niin, mihinkä sitä jäätiin viimeksi? Taisi olla meillä vaihdossa 11 joukkuetta ja sieltä on tullut lisäksi Malung, MS Parma, UK Orion. Totta puhuen nämä mainittiin, mutta 3 uutta joukkuetta. Angelniemen Ankkuri 6.58 kärjestä. Vesa Mäkinen oli viestinviejänä. Ikaalinen 7.14 kärjessä Jani Ojalan voimin ja UK Denseln 7.25 kärjestä Hans Brulund ja Hiisirasti 18 tässä vaiheessa ja 8.43. Jos näistä pitäisi jotain ennakoida, mitä tuleman pitää näistä, sanotaanko terävimmän kärjen takana olevista joukkueista, niin Malungs, joka on nyt 5.56 kärjestä, niin heillä on erittäin kovia kavereita. Jimmy Birklin maailmanmestari lähtee nyt, siellä on Håkan Eriksson ja siellä on Björnskad ankkurina. Eli mä veikkaan, että Malungs on joukkue, joka vielä ei ehkä nouse kärkeen asti, mutta tulee hätyttelemään mitallisijoja. Ja kun osuus takaperin olimme liittämässä noita Turun joukkueita toisiinsa, niin toisin tässä on käynyt. Eli Turun suunnistajilla on tällä hetkellä pieni laskusuhdanne päällä, eli ollaan siellä 20 ja reilu 9 minuuttia kärkeen tällä hetkellä. Siinä Eero Pietilä tuo juuri karttaa
tsekki vahvistus Robert Hetskolle. Ja seuraava maastorasti tai Anteron viestit tulevat olemaan erittäin mielenkiintoisia, koska se kertoo sitten jo hyvin paljon, mihin suuntaan tämä kilpailu on kääntymässä, eli miten Erik Axelsson on pitänyt piikkipaikkansa ja miten tämä taka-ajon ryhmä, Harjun Antti ja kumppanit, Nousisen Heikki Vaajakosken Terästä, niin ovat onnistuneet. Et jälleen kerran ollaan eräänlaisessa kulminaatiotilanteessa, että mihin suuntaan tämä kisa kääntyy. Mä tuun välillä tälle puolelle. Otetaanpa hieman kommentteja noista 5. osuuden viestinveistä. Eli kärjessä siellä siis Erik Axelsson, 25-vuotias rakennusinsinööri. Ja hän on ollut erittäin hyvässä kunnossa tällä kaudella. Palataan Axelssoniin myöhemmin ja Matilla on nyt haastattelu valmiina. Ja täällä on Lappeenrienon kolmosjoukkueen Tomi Kurhinen. Ensinnäkin niin sanoit, että tulet haastatteluun, jos jaksat pysyä pystyssä. Tuntuuko siltä? Kyllä se vähän tuntuu, koska ei ollut tarkoitus kyllä juosta tätä pitkää yötä, mutta valinnoista johtuen niin jouduin tähän ja vanhaa miestä ottaa vähän voimille. Pitkä yö. Tuliko siitä pitkä yö? No ei, kun kelloa katselin, niin se oli ihan yllättävän sopusuhtaisen mittainen, että hyvin meni. Mikä tässä on sinulle tärkeintä tämmöisessä tapahtumassa? Kyllä se on tämä henki, mikä tässä on aina tässä Jukolan viestissä, että ei tällaista tunnelmaa saa missään muualla. Onko tämä semmoinen homma, minkä takia teilläkin on nyt kolmosjoukkoja, onko jopa useampia joukkoita mukana, että nimenomaan henkeä tullaan maistelemaan? Kyllä ei meidän seuran näin montaa henkilöä saada yhtä aikaa kasaan missään muualla, että kyllä se on tämä Jukola, missä nämä näkee ja sitten se on melkein taas kesä siinä. Nyt sitten tässä aamu sarastaa ja tulet vaihtoon niin, ja olet aika lailla tuoreen näköinen kuitenkin, niin ilmeisesti se on ollut semmoinen hyvä reissu. Joo, kyllä se oli ihan hyvä, että niin täytyy myöntää läksin niin paljon tonne jo kärren perään, ettei ollut silleen mitään hirveää hinkua, mutta kyllä siellä sitten metsään kun pääsee ja ne vauhti kiihtyy. Eli sen verran sirkushevosta löytyy? Kyllä vielä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. No niin, Axelssonista puhuttiin viimeksi. Häntä lähtee takaa ajamaan nelikko. Toni Närvä, Magnus Johansson, Heikki Nousiainen, Antti Harju. 2 viimeksi mainittu ovat mielenkiintoisia miehiä. Heikki Nousiainen löi itsensä suuren yleisön tietoisuuteen tällä viikolla, eli 2 mitalia sotilaiden MM-suunnistuksista Lappeenrannasta. Joo, siinä on mielenkiintoinen parivaljakko ja tässä vaiheessa voidaan jo vähän katsoa hajontoja ja se näyttää siltä, että alku Kalevan Rastilla ja Vaajakosken Terällä on yhteinen, eli mä uskon, että kun me tullaan tonne kuvausrastille aikoinaan vähän puolenvälin jälkeen, niin mä epäilen, että Antti Harju ja Heikki Nousiainen ovat edelleen yhdessä. Kuvausrastia odotellessa käydään nopeasti mainoksilla. Ja jälleen näkymää Sippu Jukolan kilpailukeskuksesta. Seuraamme hetken kuluttua 5. osuuden kärkeä Antero Viherkentän maastorastilta. Sitä ennen pari tiedotusta tuolta hieman kauempaa kärjen takaa. Tiumilan voittajajoukkue Södertälje Nykvarn leimaa 4. osuudella noin 17 minuuttia kärjessä ja samassa kulkee myös Christian Sand. Ja Antero jatkaa tästä. Näin me olemme jälleen metsän keskellä. Tässä on sitten sellaista maastoa, että vaikea on sanoa vähän, että mistä suunnasta miehet nyt sitten tulevat oikein, mutta kyllä me uskomme, että tässä jonkunlaista ratkaisun makua saattaa olla. Nimittäin meidän ennakkotietomme kertoivat, että siellä on tilanne sellainen, että siellä on vähän hajonnut tuo kärkiryhmä ja kunhan me sen nyt sitten saamme selville, niin sittenhän me varmasti kerromme sen myöskin teille kaikille, hyvät ystävät. Mutta jokin hetki tässä vielä menee ennen kuin tuo tilanne selviää ja katsotaan nyt sitten.
Kyllä me täällä valppaana yritämme olla parhaamme mukaan, mutta katsotaan sitten. Niin, me olemme sellaisella alueella, missä ei oikeastaan vielä ole ketään käynytkään, eli me olemme sellaisella maastopisteellä, jossa ei varmasti ole polkuja kenellekään, ei mitään hyötyä edellä meneistä. Eli tässä pitää osua nyt sitten tarkasti kohdalleen, jotta suunnistus sujuu niin kuin sen pitäisi sujua. Tuolta meillä oli pieni varoitus tuolta sellaista paikasta, josta pari minuuttia oli suurin piirtein tähän. Vielä ei kuitenkaan näy, mutta sen sijaan ihana on tämä ilma, kun katsoo itään. Siellä aurinko vähitellen alkaa kiloaan näyttää ja käki kukkuu tuolla taustalla. Tämä on aitoa suomalaista luontoa. Nyt kuuluu vähän rusahtelua. Ja rusahtelu ei vielä jouda ihan tänne. Nyt taitaakin mennä tuolta toista kautta. Ei vielä täytyy olla hetki ainakin ihan hiljaa ja varovasti. Ettei kuulu mitään turhia ääniä. Me emme ole ihan tasan rastin kohdalla, me olemme pikkusen siitä vieressä, jotta me pysyisimme täällä sopivasti piilossa. Ja nyt edelleen meillä on se odottava tilanne. Ei tuo rasahtelu sitten johtanut kuitenkaan mihinkään, vaikka ei tässä muiden osuuksien kilpailijoita ei ole, ei näy. Ja nyt me sitten vaan katsomme mistä reitistä tänne pujahtaisi. Tässä on pari mahdollisuutta. Ei tullut kuitenkaan vieläkään. Kuuluu hengityksen kovaa ääntä. Nyt kuuluu risahtelu entistä lähempää. Nyt joku lähestyy tätä pistettä. Nyt tuntuu siltä, että ainakin tuolla puhutaan suomea. En tiedä sitten, nyt täytyy hyvin tarkkaan mennä kyttäämään, mistä ne on. Mutta kuitenkin siellä Halden on ensimmäisenä. Halden tulee ykkösenä. Ja sitten on Vaajakoski riipaissut siihen. Siellä on sitten myöskin Kaleva Rasti aivan yhdessä. Nämä kolme ovat tehneet selvän eron seuraaviin. Tässä on kyllä raju taistelu käynnissä. Tässä mennään sellaista tahtia, että siellä vielä on miettimistä yhdellä jos toisellakin. Axelsson vie Haldenin viestiä, Antti Harju Kaleva Rastin viestiä. Ja Lapua Virkiä on nyt tulossa myöskin tuossa saman tien. Ja siellä oli sitten Vaajakosken terällä oli Heikki Nousiainen, joka oli kakkonen tuolla sotilaiden mestaruuskilpailuissa. Lapua ja Ravinen ilmeisesti pummaavat tuota hieman. Eivät tule aivan siihen rastin kohdalle. Ei se ole niin helppo kuin sitä päältäpäin voisi luulla. Lapua Virkiällähän on nyt sitten Toni Närvä tässä viestiviejänä. Ravinenilla Christian Hansen. Ja tässä tuo kärkiryhmä nyt onkin tällä hetkellä mennyt. En tiedä, ei ole kuullut varoituksiakaan lisää. Ja sen verran kuulimme nyt, että Vehkalahti on tulossa tuolta seuraavalta ja tässä rastin lähellä pyörii. Siellä pyörii ainakin Lapua Virkiä ja myöskin UK Ravinen. Nämä kaksi joukkuetta, ja nyt sitten löytävät rastin. Jäivät tuonne rastin etupuolelle vähän ihmettelemään, että missä tässä oikein ollaan. Ja se vei ainakin minuutin tosiaankin näiltä joukkueilta. Eli siinä oltiin sitten vähän semmoisessa paikassa, jossa oli vaikea selvittää. Ja ei Vehkalahtea vielä näy, mutta meidän varoituksemme kertoo, että Vehkalahti olisi tulossa aivan tuossa tuokiossa. Ja uskomme siihen ja olemme valmiit kuitenkin siirtämään muun muassa
Kaksi kuumaa, jalkavaa suomalaista nuorta miestä, Heikki Nousiainen, Antti Harju, tekivät tehtävänsä, kuten valmennusjohto oli varmasti heille määrännyt. Erik Axelsson ja Halden Esko on ajettu kiinni ja viestin jännityksen kannalta tämä on loistava tilanne, koska nyt tässä tätä Haldenin taktiikkaa on ikään kuin pystytty murtamaan. Lapua Virkian Toni Närvä ja Ravinenin Christian Hansen pummasivat Antero Rastia ainakin minuutti ja se saattaa nyt olla kohtalokas ero. Vehkalahtia ei sinne vielä kuulunut. Eli tästä 6 ryhmästä nyt nimenomaan nämä 3 suurinta suosikkia Halden, Terä, Kaleva, Rasti tässä vaiheessa pääsivät irti, niin tekisi mieli ruveta kutistamaan tätä voittokamppailua näiden 3 ympärille edelleen. Joo, siltä se nyt näyttää. Ja ympyrä sulkeutuu pikkuhiljaa ja pienenee ja pienenee. Kyllä. Ja kartasta katsotaan, niin tämä porukka kulkee nyt yhdessä seuraavan 2 kilometrin matkan kohti meidän seuraavaa kuvausrastia, joka on kivi siellä niityllä, missä Antero viimeksi oli. Ja todennäköistä on, että tämä kolmikko on yhdessä, mutta sen jälkeen alkaa jälleen tämä loppuhajonta, joka viimeksikin tätä porukkaa hajotti. Ja hajonnosta voidaan todeta nyt sitten jo tässä vaiheessa, että porukka tosiaan hajoaa hyvin, eli Kaleva, Rasti, Halden, Vaajakoski niin juoksevat eri rasteja sitten ennen vaihtoa. Eli jännittäväksi menee. No niin, ja kun paljon ihmisiä on liikkeellä pimeässä maastossa, niin aina sattuu ja tapahtuu. Eli katsomme tähän väliin insertin, minkälainen ensiapusysteemi Jukolassa on. Ensiapupiste Eila Siira. Minkälainen yö meillä on nyt Jukolan viestissä takana? No suht rauhallinen silleen, mutta että potilaita on riittänyt ihan riittävästi, että se ehkä noin 150 potilasta tähän mennessä käynyt, että ihan silleen hyvin. Oliko toi Venlojen viesti vai tämä Jukolan viesti niin enemmän tuonut teille asiakkaita niin sanotusti vai voiko niitä vielä edes verrata toisinsa, kun tämä on vielä vähän keskenkin tämä Jukolan viesti? No ei oikein silleen voi verrata tietysti, että monta osuutta on vielä juoksematta tuossa Jukolan viestissä, mutta että veikkaisin, että aika silleen, jos juoksijamääriä otetaan mukaan, niin tasavertainen tulee olemaan. Että toivottavasti ei enää hirveästi potilaita. Minkälaiset valmiudet teillä on hoitaa täällä haavereita? Että mitä tänne voi tulla edes hoitamaan vai passitatteko te sitten tuonne ihan terveyskeskuksiin helpostikin ihmisiä? No kyllä kaikki potilaat tässä vastaanotetaan ja kysytään heidän vaivojaan, mitä on olemassa ja sitten hoidetaan pienet haavat ommellaan tässä ja sitten jos on vakavampia tilanteita, niin sitten ne viedään ambulanssilla eteenpäin tästä sairaalaan. Mikäs on sitten tällainen top 1, minkä takia tänne tullaan? Onko se haaveri polvessa, mikä on metsässä tullut vai mikä muu se voisi olla? No kyllähän nämä on niitä ykkösjuttuja, että polvet, nilkat ja rakot jaloissa ja haavoja vähän niin kuin siellä sun täällä, mutta että nämä on ne yleisimmät. No ne on ne suunnistajat, jotka tänne varmaan eksyy kaikista eniten, mutta entäpä sitten katsojat? Tuleeko tänne myös katsojia paikattavaksi? No kyllä on ollut katsojiakin täällä paikattavana ja siellä käy myöskin haavereita ja sitten ulkolaiset ovat jo viikkoja sitten lähteneet reissuun, niin on ollut kaikenlaista sattunut matkan varrella. Kuinka monta työntekijää on sitten irrotettu tähän teidän pisteeseen näiden Jukolan viestien ajaksi? No ensiapuryhmäläisiä meillä on 21 henkeä tällä hetkellä täällä töissä ja lääkäreitä on 4 tässä työskentelemässä ja meidän porukkahan on jaettu silleen, että vaihtoalueella on osa porukasta ja sitten tässä ensihoitopisteessä on osa porukasta. Eihän tänä yönä ole sattunut mitään vakavaa? Ei todellakaan ole sattunut, että kyllä näistä on selvitty, että kaikki on hoidettu tässä näin. Toivotaan, että ei satu vastaisuudessakaan ja oikein hyvää työyötä. Joo, toivotaan näin ja kiitoksia paljon. Kiitos. Joo. Ja tuosta 5 kilometrin kohdaltaan edetään sitten taas kilometri eteenpäin, kun nyt saamme seuraava maastokuva, niin on lain. Viidesosuus käynnissä toiseksi viimeistä vaihdosta. Jukolan viestissä. Noin 20 minuutin kuluttua tästä hetkestä. Ja tässä on nyt puhuttu, tämä 4. viidesosuus, kun on matkaltaan lyhyt, niin täällä on paljon ollut näitä
junioreja, sitten myös ehkä jo ne ihan parhaat päivänsä nähneitä kokeneita suunnistajia. Pekka, mikä on huippusuunnistajalle paras ikä? Paras ikä tuloksen tekemisen kannalta lienee siinä 30 paikkeilla, että sellainen nuoruuden kohellus on jäänyt taakse, mutta fyysinen kunto on vielä parhaimmillaan, niin ehkä se siinä 30 paikkeilla on, mutta haitari on laaja. Ja Matti Viitasella on jälleen haastattelu valmiina. Niin, Pekka Luoma sai juuri oikein hikinauhan otsalle, eli varamiespalvelu. Pekki Luoma, millä mietteellä metsään? Pitkä yö takana ja yksi pitkä osuus Deltan asetelmia muutti kovasti siitä, mitä olla piti. Joo, kyllä tietysti tilanne on muuttunut aika lailla siitä, mitä se oli toisen osuuden jälkeen, mutta niin katsotaan nyt mihin pojat tässä loppupätkästä vielä jaksaa nousta, mutta ihan kärkeen on varmaan aika vaikea päästä. Ja omalta osalta tästä tietysti odottelee, että kaveri tulisi tuolta kohta vettä pois ja pääsisi juoksentelemaan. Niin, tuossa välikilemmillä Sepi vähän arveli, että Panu Piipariselle tuli nouteja, eli ihan tuommoinen fyysinen hajonta tuolla pitkällä yöosuudella, niin kuin se oli. Niin, mä tuossa Panun kanssa jo lyhyesti juttelin, niin kyllä hän sanoi, että kyllä niin ei vaan oikein jaksanut. Että ei hän ollut vissi tehnyt kuin jonkun parin minuutin pummin siellä, että vauhdissa jäi. Miten sitten managerin oma jaksaminen? Tähän asti valvottua yötä ja seisoskelua omilla jaloilla ja nyt pitäisi lähteä 4. osuudelle, niin kovinkaan herkkä olo todennäköisesti ei voi olla. Ei näin vanha vielä koskaan niin kauhean herkkää, että tämä on petäköpöttely. Minkä takia sitten vielä managerin hommien lomassa pitää metsässä käydä? Meillä on tämmöinen vanhojen äijien kööri tästä, on ihan hauska lähteä juoksentelemaan. Mikä vanhojen äijien köörillä on tavoitteena? No tuossa päästään kunnialla läpi, niin eikö se ole ihan tarpeeksi? Onhan se. Kiitos. Kiitti. No niin, tässä karttakuvaa tästä hajontaparilta 4. ja 5. osuus, ja tässä 4. osuus juoksi tämän violetin lenkin 4. rastilta alkaen, ja sitten sinivihreällä piirretty on 5. osuuden lenkki. Ja Pekka, tässä nyt on jonkunlainen, kaikki ratamestarit yrittävät oman kädenjälkensä, sormenjälkensä saada aina historiaa, ja tässä nyt on Marko Uotilan puumerkki, eli hyvin uudenlainen hajonta Jukolan historiassa. Niin, tässä on alkumatka ja myös loppumatka juostu tällaista perinteistä hajontaa, mutta sitten tänne keskelle näitä molempia osuuksia on laitettu tällaiset putkiosuudet, ja siinä ideana on se, että kärkijoukkueet saavat neitseellisen maaston, missä ei ole edellisen osuuden juoksijoita, nimenomaan näillä 5. osuuden juoksijoilla, niin siellä ei ole näitä 4. osuuden juoksijoita jaloissa, ja myöskin urat puuttuvat tietysti. Ja tällä hetkellä siellä edetään varmaan tuolla 8-9 rastivälin paikkeilla, ja kohta tullaan tänne kuvausrastille. Ja veikkaan, että 3 joukkuetta tulee yhdessä. Tuon tyyppinen hajonta, mitä tuossa näytettiin, niin tuolla sijoilla 1000. Siinä Vaajakoski, hyvässä vireessä oleva Heikki Nousiainen on noussut kärkeen. 2 suomalaisjoukkuetta, Erik Axelsson ei ole ainakaan mahdu tähän kuvaan. Antti Harju sekunti perässä ja kello käy. Halden on siinä, mutta on nyt putoajan paikalla. Ilmeisesti tässä on nyt puhtaasti fyysisestä erosta kysymys, kun katsoo tätä Axelssonin ja suomalaisten etenemistä koko osuuden aikana. Joo, ja tässä on tosiaan putki nytten takana ja aika kova juoksupätkä nimenomaan tälle rastille, mutta tämän jälkeen nyt sitten alkaa ne tiukat hajonat, lyhkäisiä rastivälejä, ja niin kuin sanoin, niin kaikilla on nyt sitten vähän eri rastivälejä edessä, eli jokainen joutuu tekemään omaa työtä. Todella jännittävää nähdä, mitä tapahtuu seuraavalle kuvausrastille, jonne ei ole matkaa kuin runsas kilometri. Hienosti, pitää kyllä nostaa hattua Vaajakosken terälle. Seuralla on ollut enemmän kuin omiksi tarpeiksi epäonnea ja vastoinkäymisiä tässä keväällä, mutta miehet ovat tänään oikeassa järjestyksessä ja loistavasti jokainen on oman postinsa hoitanut. Ja jäljellä 2 kokenutta viestinviejää Jouni Kaheliin ja Jonne Lakanen. Terää ehkä mielletään jollakin tavalla tämmöisenä nuorien poikien koulutuskenttänä, mutta fakta on se, että tämä
tänään juokseva ykkösjoukkue on kyllä hyvin kokenut joukkue ja jokainen heistä on ollut monta kertaa, ehkä Antti Anttosta lukuun ottamatta näissä tilanteissa myös Jukolassa. Joo, toi on upeata tuo Vaajakosken juoksu tänä yönä, ottaen huomioon, että Pasi Ikonen jäi pois joukkueesta. Ehkä se kuvastaa kuitenkin sitä valmistautumisen vakavuutta ja asennetta, mikä Vaajakosken Terässä on ollut laajalla rintamalla, ei ainoastaan näiden huippujen osalta. Et Vaajakosken Terällähän on tätä viestisuunnistuskulttuuria ja se juuri näkyy nyt sitten poikien otteissa. Niin saattaa olla, että Vaajakoski juoksee tänään hyvin erityislaatuisissa tunnelmissa, nimittäin Pasi Ikonen on poistunut jo kilpailupaikalta, sillä kilpailupaikalle kantautui tänään suruviesti. Pasin elämänkumppani Minna Kaupin äiti on tietojemme mukaan tänään menehtynyt ja se ei missään tapauksessa voi olla vaikuttamatta Vaajakosken Terän valmistautumiseen ja suoritukseen. Ja Antti Harju on tekemässä samantyyppistä juoksua kuin vuosi sitten. Silloinhan Antti nimenomaan ratkaisi sen että Kalevan Rasti tuli mukaan kärkitaisteluun ja Antti jälleen kerran näyttää nämä viestisuunnistajan lahjat. Ja Lapua on eksyttänyt Ravineni tässä vaiheessa. No ei kauas. Siinä on myös nakkalaisjoukkue ja Magnus Johansson heillä siis viestinviejänä. Ja ei tämä ero ole kovin pahasti revennyt, että Lapuan Virki ja Ravine on edelleen, voisi sanoa, tuntumassa mukana, toki 3 minuuttia, mutta kuitenkin niin kaikki on vielä mahdollista myös heille. Ja jos otetaan huomioon, että Lapuan Virkialla on Jarkko Hautala ja Juha Sorvisto jäljellä taitavaksi tunnettuja miehiä, niin tuo Patanan veikkaus 14 sijasta niin alkaa kuulostaa mieluumminkin pessimistiseltä kuin optimistiselta. Sieltä tuli Maalungs. Veikkailin, että Maalungs nousee vielä kärkitaisteluihin ja siellä maailmanmestari Jimmy Birkling oli jo nostanut joukkueen 3 minuutin 40 sekunnin päähän kärjestä ja uskon, että nousu edelleen jatkuu. Siellä on seuraavalla osuudella ja se voi olla, että Maalungs on vielä mitalitaistossa mukana. Samassa letkassa leimasivat myös Vehkalahti ja Baptiste Rollier, Iko Hakarspoikkarna ja Joakim Karlsson, Farum Tiisvilden, Thomas Jensen ja Tampereen Pyrinnön kokenut viestikettu Jouni Mähönen pientä taukoa ja siinä kaksikko Turun metsänkävijä Troide Haas ja Leeksan Suukko Juhan Nordlund. Meillä on 12 joukkuetta leimanneena ja eroa kärkeen 4.25. Ja todellakin aika pian tullaan seuraavalle kuvausrastille, joka on kumpare ja sitä ennen siinä on hajontaa ja uskon, että erot ovat suuremmat kuin mitä ne tällä rastilla ovat nyt olleet. Håkan Eriksson, joka lähtee jatkamaan Malungs UK:n viestiä, on tosiaan 44-vuotias ikutta, yksi maailman parhaista suunnistajista. Edelleen kun kysyt, että mikä on huippusuunnistajan paras ikä, niin ehkä se Håkanilla on siinä 40 paikkeilla. Eräänlainen déjà vu tulee minulle siitä, että kun katsotaan Kalevan Rastin ja Halden Eskoon jäljellä olevia miehiä, viimevuotisen tapaan 6. Mats Haldin ja Simo Martomaa ja myös ankkureina ehkä hieman yllättäen samat miehet. Ei niinkään yllätys se, että Kalevan Rastilla on Thierry Georgiou, mutta Emil Wingstedt on sairastellut paljon, mutta silti Arponen luottaa tänään Vingoon. Joo, ja Thierry Georgiou on nyt ollut täällä viikon verran Suomen maisemissa tuolla Sipoon korvessa treenannut Väänäsen Urpon hyvässä huomassa ja uhkuu kyllä voiton tahtoa, todellakin haluaa uusia viimevuotisen voittonsa ja Georgiou arvostaa tätä Jukolan viestiä todella korkealle, niin kuin viime vuonna jo se todettiin ja nähtiin. Maailmanmestaruuden veroinen saavutus hänelle tämä Jukolan viestin voittaminen.
Ja sikälihän tilanne on toki muuttunut, että Vaajakosken Terä on kolmantena tuolla kärkiryhmässä. Nyt ollaan tässä noin kilometri ennen vaihtoa olevalla kalliokumpareella ja sieltä Antti Harju, Kalevan rasti, Nousiainen vilahtaa takaa. Ei vaan Halden, Erik Axelsson. Eli tässä hajonta on nyt sitten tehnyt tehtävänsä ja pieni ero on missä syntynyt. on Pielavedeltä lähtöisin oleva, sieltä taitaa tulla Rovaniemellä sotilaana oleva. Sen voin paljastaa, että tämän rastin jälkeen niin Vaajakosken ja Haldenin tiet, Haldenin ja Kalevan rastin tiet eroavat, eli tulee hajontaa. Mainoskatkon takia emme voi odottaa Vaajakosken Terää, koska haluamme saada kärjen vaihtoon, eli otamme tässä vaiheessa mainokset. Ja kuten kuvaruutu näyttää, Vaajakosken Terä leimasi 6,1 kilometrin kohdalla minuutin ja 11 sekuntia perässä. Pekka, sinulla on siinä kartat, selittyykö tuo Nousiaisen jääminen tuolla hajontaerolla vai onko mukana myös virhettä? Se ei selity hajontaerolla, mutta varmasti hajonnan ansiota se, että, tai syytä se, että Vaajakosken Terä on pummannut. Hajonta matka on suurin piirtein sama, eli se ei aikaero selitä, mutta Vaajakoskella on ollut Nousiaisella niin eri rasteja kuin parivaljakolla Halden Kalevan rasti, mutta nyt loppuun taas sitten Kalevan rasti ja Haldenin tiet eroavat, eli jännittävää nähdä sitten, miten tullaan vaihtoon. Ja siinä Jimmy Birklin, eli Maalungs, nostaa osakkeitaan ja nousee, kuten todettiin, niin mitalitaistelun vähitellen. Ja voi olla, että jopa voittotaisteluun. 42 sekuntia Antti Harjua nopeampi jopa. Ja hyvin tulee myös Lapua. Toni Närvä leimaa 3.48 kärjen jälkeen. Aivan hetken kuluttua saamme myös siinä Leksands ja kärjen viimeiseen vaihtoon, eli nyt on 4 minuuttia siitä, kun Harju ja Axelsson täällä kävivät ja vain kilometri siitä maaliin. Troy de Haas, Australian vahvistus Turun metsänkävijöille. Jouni Mähönen, Tampereen Pyrintö. Ja aivan tuota pikaa niin odotetaan kannattaa kuva kärkeä. Siirtää jo tuonne viimeiselle rastille ja kuudesosuus on jälleen hieman pitempi. Nafti 10, 55 minuuttia, eli vauhti siis kiihtyy lähes 5,5 minuutin kilometrivauhtia tälle osuudelle. Halutaan, ja siinä on Antti Harju viimeisellä rastilla ja takana vilahti myös Halden ja Erik Axelsson. Antti Harju alkaa tehdä harrastusta itselleen tästä Jukolan kärjessä vaihtamisesta. Isä Timo, niin ikään Jukolan voittaja, laskee tänään tuloksia, mutta ainakaan Antin aikoja ei tarvitse kaunistella. Poika hoitaa homman itse. Antti on kärsinyt paljon jalkavaivoista ja tänä vuonna on tainnut olla polvi tuo ongelmakohta. Antti oli aika vaisu viikko sitten Suunto Gamesissa ja arveli, että mitäköhän tästä Jukolasta tulee, mutta joukkueen manageri Böri Vartiainen vakuutti jo silloin, että Antti tulee olemaan kovassa iskussa ja tekee vastaavan tyyppisen juoksun kuin viime vuonna. Ja Simo lähtee taisteluun Mats Haldenin kanssa aivan kuten viime vuonna ja tosiaan ankkureina Wingstedt ja Surso ottavat jälleen yhteen. Ja myös Simo Martomaa oli viikko sitten hyvin huolestunut omasta fyysisestä suorituskyvystään tällä hetkellä, missä on harjoitellut hyvin ja tietää olevansa periaatteessa kunnossa, mutta
vielä ei irronnut. Katsotaan, miten viimeisen viikon valmistautuminen on tehonnut. Simo Marttomaa 5.22.57 oli kello käynyt lähdöstä, kun Kaleva Rasti leimasi. Halden ei ollut tuossa aivan kantapäällä, eli kyllä Antti on onnistunut irtautumaan. Siinä tulee Axelsson. Mats Haldenin alkuvauhdin tietään tuntien, niin ei siinä kauan nokka tuhise, kun Mats ottaa Martomaan kiinni ja sitten mennään kovaa. Onko se Vajakoski tullut? No niin, siellä eri hajonalle kun mentiin, niin Antti Harju ei ollut nähnyt Heikki Nousiaista ja ei ollut varma siitä, onko Nousiainen edellä vai takana, vaan se oli ensimmäinen kysymys, että missä Vaajakoski. Ja siinä saamme vastauksen. Sieltä tulee. Ja Haldiin matkaan. Ja tämä on tällainen kokeneiden miesten osuus nyt, tämä kolmas osuus, eli siellä on Martomaa, Haldiin, Kaheliin vastakkain. Kuudes osuus. Joo, ja sinne kun saadaan Håkan Eriksson vielä nestorina matkaan tuota pikaan, niin tässä aletaan kohta tuntea itsensä nuoreksi. Kyllä. Håkan Erikssonin kanssa muistan aikoinaan vuonna 1983 niin Ruotsin rastiviikolla niin otettiin yhteen. Håkan Eriksson voitti silloin rastiviikon ja siitä lähtien ollut maailman huipulla. Håkan on siinä mielessä erikoinen mies, että kun yleensä vanhemmiten pidennetään matkaa, niin Håkan on hieman erikoistunut sprinttisuunnistukseen ainakin arvokisojen osalta. Tänä keväänä tosin totesi, että muutkin matkat kiinnostavat Japanissa, eli hän panostaa nyt sitten. Sanoin näin, että sille matkalle, joka parhaiten kulkee. Huolestuttavaa Vaajakosken kannalta on se, että Nousiainen on jäänyt myös tällä viimeisellä kilometrillä lisää, eli viimeksi eroa oli 1.11 ja nyt se on lähes tuplaantunut. Noin 2 minuuttia on eroa ja Jouni Kahelin tietää, että ainakin alkumatkasta hän pääsee varmasti juoksemaan täysin yksin edessä ja myöskään välittömästi kannassa ei pitäisi seuralaisia olla. Siinä on Nousiaiselle tullut näitä pieniä virheitä. Siinä varmasti paine kasvaa, kun tietää, että on pikkasen perässä ja vaikeita välejä. Vaihtopuomilla kärjen haastattelu. Niin, Antti Harju, Kaleva Rasti. Tästä alkaa tulla ihan mukava tapa 5. osuus ja Antti Harjulla kulkee. Joo. Mä oon vuodesta 2002 juossut Kalevan Rastissa ja joka kerta tätä 5. osuutta. Ja en ole hirveän huonoa suoritus vielä tehnytkään. Ja vaikkei tääkään ihan puhas ollut, niin piikissä on aina kiva tulla vaihtoa. 2 minuutin takamatkalta piikkiin ja jätit vielä tuommoinen puolisen minuuttia. Miten pitkään Simo Martomaa pitää puolen minuutin johtaa? No, sillä ei oikeastaan niin merkitystä, että mikä tuo ero on, kunhan ollaan Haldenin tuntumassa. Ja se on tietysti mukava olla siinä eellä. Että mä luulen, että jos Simo pysyy linjalla, niin kyllä nuo jatkat tuolla maastossa näkee ja se on sitten nähtävää, että mitä sen jälkeen käy. Miten luulet, että viesti tästä eteenpäin etenee? Tuossa vuosi sitten meni ihan tasatahtia teillä Haldenin kanssa, niin miten voittokamppailu 2 seuraavaa osuutta? No, mä luulen, että tää sopii Thierrylle viimeisvuotista paremmin tämä maasto, että se on kuitenkin ehdottomasti taitosuunnista ja viime vuonnahan se maasto oli enemmän sellaista juoksuvoittosta ja se, että se kykeni siellä kukistamaan Wingstedtin, niin toivottavasti se pystyy tekemään sen tänään jo tuolla mettän puolella suunnistamalla. Simo Martomaa on hieman epävarma ollut omasta kunnostaan. Miten varma sinä olet Simon kunnosta? No, hän ainakin itse sanoi, että tällä viikolla on alkanut tuntua huomattavan paljon paremmalta. Että eihän sitä voi muuta kuin uskoa kaveri. Kiitos. Kiitos. Ja, då har vi också här Erik Axelsson. Du sa det var lite diffust. Ja, det är lite svårt att se på kartan om det är bra sikt eller om det är dålig sikt. Så
det är lite, du får ta det lite försiktigt. Men jag kanske tog det lite för försiktigt i början, för de kom ikapp med när jag gjorde en halv minut på ett ställe. Precis innan första radiokontrollen tror jag. Och här på slutet så fick du ge dig, var det missar där eller var det bara det att han löpte fortare? Ja, jag tror vi var ju samtidigt vid sista tv-kontrollen och sen tror jag hade lite yttersväng fram. På ett ställe där det var ganska givet var vi var så vek han höger och jag fortsatte rakt fram då, så då vek han på innersida. Ni var på ett helt nytt område, det sa att du hade räknat ut att det skulle bli så? Ja, eftersom det skilde längden fram till första radiokontrollen, fjärde jämfört med femte sträckan, så var jag beredd på det, så det var ingen överraskning. Vad säger du nu med Simo Martoma och Thierry Georgiou för Kalmar Rasti? Ni har Mats Haldin och Emil Wingstedt. Och så kommer Malung också nära med Håkan Eriksson och Bernt Björskård. Det blir hårdfighten nu. Ja, det är ju 6 väldigt bra löpare, men jag tror ändå att det kommer stå mellan Kalvan och oss. Det tror du? Ja. Okej. Men det ska vi snart bli klokare på allesammans. Tack så du ha. Tack själv. Lyhyt tuloskertaus 5. vaihdosta. Kaleva Rasti, Antti Harju siis johtaa ja Halden Esko 32 sekuntia perässä, Vaajakoski 2.02 kolmantena. Jimi Birklin jatkoi hyvää menoa loppuun asti ja nosti Malungin 4. 3.43 kärjestä. Sitten 4.27 kärjestä Letka, jossa ovat IK Hakkarspoikkarina, Vehkalahti, Turun metsänkävijät, Leksands UK ja hieman enemmän jääneenä tuossa viitoituksella Tampereen Pyrintö, Lapuan Virkiä ja UK Ravinen. Ja minuutti heistä eli reilu 6 minuuttia kärjestä Farum Tiisvilde UK. Tanskan pojille pitää nostaa hattua ilman Karsten Jörgensen hienosti juosseet tänä vuonna. Ja nyt me ollaan Rastivälillä 1-2, eli 1-2 välillä. Ja tässä on tämmöinen aukko ja tie välissä ja me nyt ei tiedetä näitä reitinvalintoja, että miten Martomalta vaikuttaa. Mutta Martomaan siellä varmasti vilahti jo kuvissa ja missä lie sitten Matte. Onko ottanut 32 sekuntia oli vaihdossa eroa. Ja se aika alkaisi varmasti olla täynnä. Seuraava kuvassa on 4 kilometrin kohdalta ja sitten 4 kilometrin kohdallahan meillä on myöskin Antero jälleen kertomassa erot myöskin kärkijoukkojen osalta. Siellä. Ei ole. Tämä on edellisosuuden kilpailijoita. Ja menee eri suuntaan. Simo Martomaalle toi viestin Antti Harju ja molemmathan ovat Vehkalahden Veikkojen kasvatteja ja Simo on sanonut, että hän ei saa yhtään lenkkiä tehtyä kotikonnullaan käydessään, ettei joku kysyisi, vähintään joku, että milloinka vaihdat takaisin Vehkalahdelle. Tässä vielä tämä 5. vaihdon tilanne 9 ensimmäisen joukkueen osalta. Sen lisäksi siis myös Lapuan Virkiä, UK Ravinen ja Farum Tiisvilde ovat jo 6. osuudella. Ja osuuden nopein oli Jimi Birklin Malungs 40-59 ajalla. Niin, Jukolassa on myös sauna ja katsotaanpa mitä Jonna on sieltä lautelta löytänyt. No niin, saunasta on tultu ulos. Millaiset löylyt löytyi? Aivan taivaallinen olo sen juoksemisen jälkeen päästä tonne löylyyn. Täällä oli niinku sekasauna vissiin, sä tulit tuolta samasta kuin nuo kundit. No ilmeisesti ei ihan virallisesti, mutta pakko oli päästä saunaan. Hyvä, kiitos. Risto Karsson, sä oot lämmittänyt näitä saunoja täällä nyt sitten ahkerasti koko Jukolan viestien ajan, niin millainen on toi menetelmä, miten tää telttasauna saadaan pysyä lämpöisenä? No joo, ei siinä aamusta on alettava aikaiseen. Tänään 9 maissa alettiin lämmittää ja
meillä on toi Möpä junnuporukka tuossa, pojat on ollut lämmittää se. Niiltä homma hoituu kyllä hienosti. Te olette hoitanut vähän talkoon meiningeillä. Joo, kyllä. Onko tässä ollut paljon kävijöitä, varmaan miehiä enemmän kuin naisia, niin kuin yleensäkin saunassa? No joo, naisten saunan aikaa niin meillä oli sitten näiden poikien äitiä, kun ei tänne oikein mieshenkilöä voitu ottaa, niin ne hoiti tämän lämmityksen. Ja nyt me ollaan tää miesten saunaa koetettu hoitaa. Ja onhan täällä monta joukkuetta. Täällä nyt on 200 joukkuetta ja joka vaiheessa, kun se 1000 ihmistä tulee, niin on siinä aikamoinen vilske. Onko mitään ruuhkia päässyt vielä syntyy tähän mennessä vai odotetaanko vasta viestit loppuun, niin sitten tulee ruuhkat? No ei se oikeastaan ensimmäinen vaihtoon oli joku sellainen ruuhka, että siinä oli niin vähän säpinää ja sitten oli vielä pieniä vesiongelmia tuossa. Kyllä me niistäkin selvittiin. Niin. Mitäs nämä vesiongelmat sitten tarkalleen ottaen oli? Ei ne oikeastaan ollut muuta kuin se, että ei tullut vettä. Ei tullut vettä ja suunnistajat varattu tuolla noin, että alkaisi tulee vettä. Mutta nyt tämä meidän hyvä huoltotiimi niin hoiti homman. No mutta löylyt on kestänyt ja kuinka pitkään täällä vielä pääsee löylytteleen ennen kuin löylyt lopetetaan? Joo, me pidetään huomenna oikeastaan kello 15 saakka ja sitten alkaa purku. Eli se oli siinä sitten sen jälkeen. Joo. Hyvä, kiitoksia paljon. No niin, siellä jos ajatellaan tätä kärjen tilannetta, ehkä Malung on sellainen joukkue, joka pitää vielä laskea takaisin mukaan, kun tiedetään Håkan Erikssonin ja varsinkin Bent Björskårdin ankkurin taidot. Jos olisit nyt manageri tuolla vaihtopuomilla, mitkä olisivat olleet ohjeet Simo Martomaalle? No varmaan samantyyppiset kuin viime vuonnakin, eli osittain tarkkailleen Mats Haldin on kuitenkin niin kova vastus, että siinä vähän kannattaa seurailla, mitä Matte tekee, mutta toisaalta sitten pitää olla valmiuksia tehdä omaa työtä ja Simo on kuitenkin sen tason suunnista, että tarvittaessa pystyy sitten myös ratkaisemaan, jos sellainen tilanne tulee. Tarkoittaa sitä, että Matte pummaa tai menee eri hajonnalle. Et kyllähän tuolla tasolla, niin vaikka se onkin vähän klisee, että oma suoritus, niin se on kuitenkin se viime kädessä se asia, jolla näitä viestejä voitetaan. No niin, palataan Simo Martomaahan myöhemmin, eli Jari Piirainen on saanut seuraa. No niin, täällä studiossa on sitten hikisiä miehiä, toivottavasti miehet tässä aamutuulessa palellut, mutta upean juoksun tehneitä miehiä löytyi 2 kappaletta tänne lauteille, eli Kalevan Rasti Antti Harju ja Lapuan Virkiän Toni Närvä. Kun Antti mietit omaa osuuttasi, oliko se toisinto viime vuodesta, kun tuolla Jämijukolassa juostiin? Ihan toisin ollut, että tämä maasto oli huomattavan paljon suunnistuksellisempaa, että kyllä tuolla joutui koko ajan tosi tarkasti lukemaan. Ja se oli vähän semmoista miestä vastaan taistelua, kun viime vuonna mä olin taka-ajana, että nyt oikeastaan jo ennen puolta väliä niin saatiin se Haldeni kiinni ja sen jälkeen tuo homman luonne pikkusen muuttui, että ruvettiin vähän siinä kattelemaan. No minkälainen tunne se on, kun lähtee tuonne kohti maastoa ja tietää, että nyt on semmoinen paineinen tilanne, että pitää juosta Haldenin tyyppistä joukkuetta vastaan ja tietysti viime vuoden voittajajoukkueena itse olette voittajasuosikki tänäkin vuonna. Minkälaisia paineita siinä urheilija tuntee tuossa lähtöpuomilla odotellessaan kaverilta karttaa? No, kyllä itse asiassa täytyy myöntää, että oli siinä pieni paine, että eihän sitä toivonut tietysti kovin pitkäksi sitä eroa, mikä siinä oli. Ja eihän se nyt sitten liian pitkäksi venähtänyt. Ja tietenkään tällä Haldenin kaverilla niin ei kyllä selvästikään ollut ihan paras päivä, että sekin oli ihan meidän etu, että hän oli ihan heittopussina se. No niin, vai heittopussina. No sitten päivän piristysruiske voi sanoa näin, on Lapuan Virkiä, joka on juossut upeata viestiä tässä. Ja Toni, sinun osuutesi kulki myöskin ihan yhtä lailla mallikkaasti kuin edeltävien viestinviejien teidän joukkueessa. Mikä on Lapuan Virkiän salaisuus tämän päivän viestissä? Vaikea sanoa. Ehkä meidän tasaisuus on yksi hyvä. Että pitkään ollaan töitä tehty 16-vuotiaasta asti 10-vuotiaana koottiin tämä meidän ryhmä ja ollaan pikkuhiljaa sitä yritetty parantaa ja omalla porukalla pyritty mennä eteenpäin ja
kehittyä. Mutta vauhti näköjään on vielä liian kovaa meille, että tiputtiin aika reilusti tällä osuudella vielä. No miten se sinun tavoiteasetanta Lapuan Virkeälle, kun siellä Patanan poikaa kuunneltiin aikaisemmin, että sijaaluvut 10-14 on se realistinen Lapuan Virkeälle, mukaan hänen mielestään. Tyydytkö sinä noihin sijalukuihin? Joo, kyllä aika lähellä sitä on. Että kyllä tämä aika yllätys ehkä meille on, että ei me nyt tämmöistä tietenkään odotettu, mutta toivottiin, että jos kaikki menee hyvin ja kukaan ei tee isoja virheitä, niin mahdollisuus on pysyä kyllä vaikeassa maastossa porukan mukana. No miten nämä 2 viimeistä osuutta nyt sitten mennään, että minkälainen miehitys teillä siellä perässä on 6. ja 7. osuuksilla? Siellä on 2 erittäin taitavaa kaveria ja fyysisessä kunneskaan ei ole mitään moittimista, että varmasti kyllä pysyvät perässä, jos vaan rastit löytyy. Mutta kun sanoit, että taitavia kavereita ja koko ajan kehuttu, että maasto on kovasti hyvin suunnistuksellinen, niin näinhän voi käydä, että Lapuan Virkiä on tuolla 10 joukossa lopputuloksissa. Näin toivotaan. No Kalevan Rasti, niin kuin sanoin, että on päivän voittajasuosikkeja ollut tietysti alusta saakka ja viimevuotinen Jami Jukolan voitto on taskussa ja mennään vähän niin kuin samaa käsikirjoitusta tässä, ehkä nyt tässä vaiheessa puhutaan tietysti Haldenin kanssa tuota loppuosuutta ja Thierry Georgiou siellä sitten viimeisellä osuudella taitava suunnistaja. Uskallatko tässä vaiheessa löydä vetoa Kalevan Rastin voiton puolesta? No en kyllä missään nimessä, että Mats Haldi ja Emil Wingstedt, niin kuin viime vuonnakin vastaan Simo Martomaa ja Thierry Kurko, niin kyllä se on varmaan vähintäänkin ihan yhtä tasainen nelikko viime vuonnakin, että kyllä tämä tulee menemään taas tosi tiukaksi. Katsotaan. Onko Thierry tietosi mukaan hyvässä kunnossa kuitenkin tuota pitkää ankkuriosuutta varten? Joo, hän itse sanoi näin, että koko ajan on vaan tuntunut viime aikoina paremmalta ja paremmalta, eikä hän vallan huonosti ole kyllä tänä keväänä juossutkaan, että kyllä siihen miehen voi aina luottaa, että ei se valehtele, jos se sanoo, että tuntuu hyvältä. No niin, näin me jäämme tässä jännittämään ja toivotaan, että pokaalit jää Suomeen tänäkin vuonna. Ei sillä, etteikö vieraillekin, jos he parempia ovat pokaaleita mielellään myönnetään, mutta pidetään peukaloita pystyssä niin Lapuan Virkiälle kuin Kalevan Rastille ja kaikille muillekin hyville suomalaisjoukkueille, toki kaikille muillekin. Nyt päästetään teidät sitten tuonne telttasaunan kätköihin nauttimaan hyvistä löylyistä ja sen olette varmasti ansainnut. Ja tästä me mennään sitten eteenpäin. Kiitoksia. Sillä OP-Visa on pankkikortti, luottokortti ja maksuajakortti. Tervetuloa osuuspankkiin tilaamaan omas. Näin, sain ilmeisesti 3. varoituksen ja nyt me olemme tässä aivan Hermokeskuksessa ja odottelemme kohta ensimmäistä kilpailijaa tänne. Tämä on erittäin hyväkulkuista rinnettä, kova nousu kuitenkin joka tapauksessa, että ei tämä mitenkään helppoa ole tuleminen tänne. Ja kaiken lisäksi rastikin on kohtalaisen pimeässä sillä tavalla, että ei se ole suoraan näkyvissä tuonne kovinkaan kauas. Tietysti jos oikeasta kohdasta tulee, niin silloin tietysti niin voidaan olettaa, että suurin piirtein, jos tulee sieltä oletetusta, täällä on käynyt sitten myöskin aikaisempien osuuksien miehiä käymässä aina katsomassa silloin tällöin ja todennut, että tämä ei ole oikea paikka heille, vaan tämä on vähän vieraampi paikka. Vielä ei kuitenkaan näy. Tässä ei uskalla kuitenkaan kohottautua täältä Kuusenkatveesta yhtään mihinkään. Nyt rapisee siellä puolella, mistä voisi tulla. Nyt tulee, mutta ei kelpaa meille. Ihan hyvä mies varmasti. Ja taisi leimata väärällä rastilla, niin minä vähän luulen. Mutta tämä ei kyllä ollut meidän miehiämme sellaisia, joita mitä odottelisimme. Ja tietysti olisi mielenkiintoista, jos sitten Simo Martomaa löytäisi tämän paikan ensimmäisenä. Siltä hän ainakin hyvältä on näyttänyt. Ja aika lailla eletään tässä viime vuoden toisia. Pojat ovat Yrolla varmasti puhuneetkin, niin mielenkiintoista nähdä, mitä tässä tapahtuu. Mutta vaikka tämä rastipiste on sinällään ihan mukavan näköinen, niin ei tämä
mitenkään ilman muuta helposti löydettävissä ole. Eli ellei tule oikeasta suunnasta täsmälleen, niin silloin tätä ei näe kuin ihan viimeisillä hetkillä. Koitan kuulostella. Ei vieläkään mitään. Ei kuulu. Linnut visertelevät ja on aivan tyyntä. Aivan. Varmasti jos merellä olisi, niin tätä sanottaisiin pläkkityyneksi. Nyt menee tuolta vasemmalta ohi, mutta nekin ovat edellisen lastin miehiä. Sen verran kaukaa tuo vie, että ei sinne siksi. Mutta nyt näyttää siitä 2 joukkuetta on tulossa sieltä. Ja luultavasti ne ovat sitten Halden ja Kalevan Rasti, eli 2 suomalaissuunnistajaa. Simo Martomaa. Näin siellä tuli. Mats Haldin leimasi ensin ja Simo Martomaa sitten heti perässä. Näin tuo kello lähti käymään ja näillä 2 miehellä ei ole mitään eroa. Muistan viime vuodenkin, kun nämä 2 miestä juoksivat peräkkäin Haldin edellä ja Simo Martomaa vähän jäljessä ja minkäänlaista eroa ei tullut juoksutaipaleella. Se oli ihan tasaista menoa. Siinä ei tarvinnut ihmetellä ei yhtään mitään. Ja niin näyttää, kun nuo 2 katoavat tuonne kohti rinnettä eteenpäin, niin aivan samanlaisella erolla ne ovat. Siis eroa ei ollut kuin pari sekuntia, ei siinä ollut yhtään sen kummempaa, mutta kuitenkin Martomaa oli menettänyt tämän etumatkansa tuossa, mikä oli lähtiessä. Lähtiessähän sitä oli 32 sekuntia muistaakseni, ja nyt se on kääntynyt päinvastaiseksi, että 35 sekuntia nopeammin on Mats Haldin tämän välin tässä pyyhkäissyt. Kamppailu jatkuu tavattoman kovana. Ja miehet tulivat kyllä aivan sieltä ihannesuunnasta. Jotakin rapinaa kuuluu taas. Kuuluu. Mutta ei näy. Ja kyllä näiden 2 jo menneen miehen vauhti oli sitä luokkaa, että ei sitä ihan hevillä ja hepposilla suorituksilla kyllä kiinni saada tätä etumatkaa, mikä tässä on. Ja minä sitten tässä odottelen varmastikin semmoista komentoa, jos tulee, että meidän pitää siirtää. Nyt on ilmeisesti tulossa kuitenkin numero 85, eli tämä Vaajakosken Terä. Sitten siellä on Vehkalahden Veikot. Vehkalahden Veikoilla Tero Föör ja hänet on varoitettu tuolta myöskin vähän alempaa. Meillä on varoittaja siellä paikalla. Ja sitten katsotaanpas Vaajakosken, eli Jouni Kahelinhan siellä tietysti on. Eli sitten on Jonne Lakanen joukkueen ankkurina ja nyt on kuitenkin kärkikaksikko repäissyt aika selkeän eron sikäli, että joka on mennyt jo minun kelloni mukaan 2 minuuttia 15, 2 minuuttia 20 sekuntia. Ja vieläkään eivät ole täällä rastilla nämä 2 miestä. Joka tapauksessa suomalaisjoukkueita on aika lailla hyvissä asemissa tässä kilpailussa. Mutta nyt täällä on kyllä kaikkia muuta paitsi suunnistajia ei ole, nimittäin hyttyset ovat heränneet. Ne ovat heränneet ja nyt näkyy sieltä sitten ensimmäisiä suunnistajia näkyy näistä 2. Kun me vielä nämä 2 saamme, niin sen jälkeen ei ole tullut varoituksiakaan muista. Silloin tämä kärjen tilanne varmastikin selviää. Ja Vaajakoski on tulossa. Ja sitten katsotaanpas, mikä on Vehkalahden kohtalo. Onko Vehkalahti siinä ihan samassa Tero Föör. Eli eroa on jo nyt 3 minuuttia 10 sekuntia. Nyt sieltä tulee ensin Vaajakoski. Sitten Vehkalahtea ei vielä ihan ole samassa kohdassa. Nyt tulee Vehkalahti. Ja Vehkalahti oli 3.20 jäljessä, kun 3.15 oli Vaajakoski. Tässä raportti täältä.
Pekka, minua on alkanut ruveta epäilyttämään, että ohjaajamme Olli ajaa tuolta lähetysautosta viimevuotista nauhaa tällä hetkellä. Joo, siltä se vaikuttaa. Siltä se vaikuttaa ja nyt me ollaan sillä hakkuaukolla ja Simon ja Matsin pitäisi tulla vähän eri suunnasta, mistä nämä nyt edellisen osuuden juoksijat tulevat, eli tuolta oikealta kuvaruudun ulkopuolelta aika pian. He tulevat mahdollisesti yhdessä, mahdollisesti ei. Nimittäin juuri ennen tätä paikkaa niin heillä on vaativat hajonnat, en sano onko heillä yhteistä tai erikseen, mutta kuitenkin siellä on vaativat rinnerastit ja mahdollisesti myös hajontaa. Voi hyvin olla, että jompi kumpi on tehnyt pientä pesäeroa. Eli tuolta oikeasta reunasta pitäisi kohta vilkkua jotakin, joko punaista tai sitten valkoista. Mutta tosiaan aika lailla viimevuotiselta uusinaltahan tämä vaikuttaa ja vaikea kuvitella, että Mats Haldinin ja Simo Martomaan tasoiset suunnistajat tässä tällaisessa tilanteessa näin tärkeässä paikassa sortuvat suurempiin virheisiin, vaan tosiaan sitten taistelu käydään jälleen siellä Pinkstedtin ja Surson välillä. Mutta ei mennä asioiden edelle. Puoli matka vasta 6. osuudella. Reilu 3 minuuttia heidän takanaan. Siis toinen parivaljakko Vaajakosken Terä, Jouni Kaheliin ja Vehkalainen Veikkojen Tero Föör, joka on ollut se kiireisin mies tällä osuuden alkupuolella. Tästä saamme online-tiedon. Joukkueet ovat 5 kilometrin kohdalla edelleen yhdessä. Ja ilmeisesti nyt sitten tulevat tuolta rastilta. Tässä on reitin valintaa. Siellä näkyy Matte vetää ja Simo perässä. Aivan viimevuotista käsikirjoitusta tässäkin noudatetaan. Ja tämä on erittäin vaativaa maaston kohtaa. Viime vuonna hehkutimme Kaleva Rastin joukkueesta nimenomaan Antti Harjun ja Thierry Georgiun panosta. Ehkä Simo Martomaan suoritus jäi liian vähälle huomiolle silloin. Simo otti tosi kovia riskejä siinä vaiheessa, kun hän ajoi Mats Haldinin kiinni. Ja oli ehkä jossain määrin Haldinin taktista heikkoutta, että hän ei iskenyt välittömästi siinä vaiheessa, kun Martomaa lyöttäytyy seuraan, koska varmasti Haldinkin tiesi, että Simon kone käynyt punaisella. Joo, näinhän se tilanne ja varsinkin jälkikäteen ehkä näin voidaan ajatella ja tulkita. Mutta toisaalta niin Simo Martomaa on varmaan yksi Suomen, jollei maailman sitkeimmistä suunnistajista. Eli mun on vaikea kuvitella, että Simo putoaa mistään kyydistä. Et punaisella kone käy varmaan, mutta että Simo pysyy mukana ja kyllä tiukan paikan tullen niin uskon, että pystyy myös omiin ratkaisuihin, että ei tämä niin yksipuolista, vaikka se nyt näyttää siltä. Se on Simon taktiikka, järkevää taktiikkaa, eli Sursoolle luodaan nyt hyvät lähtöasetelmat ankkuriosuudelle. Vähän tarkkailen Haldinin menoa. Ja Simo on muutenkin tuollainen hyvin jalat maassa tyyppi, eli hän suosiolla jättäytyy tänä vuonna Suomen PM-joukkueesta pois, vaikka katsastukset selvittikin, koska myönsi, että kunto ei kuitenkaan edellytä 10 sijaa parempia sijoituksia, ja sellaisia on näillä vuosirenkailla turha lähteä hakemaan, että antoi mieluummin nuoremmille tilaa hankkia kokemusta. Joo, Simolla on se ehkä se viimeinen askel ottamatta sinne terävimmälle maailman huipulle, jos ajatellaan vaikka MM-mitalle. Mutta Simolla on kaikki mahdollisuudet vielä, että kun todettiin, että Håkan Eriksson 44 vuotta täyttää, niin Simolla on vielä vaikka kuinka paljon aikaa, jos vaan motivaatiota riittää. Siellä näkyy tämä rasti ja siellä leimasivat nyt sitten. Pojat ovat
Vehkalahti ja Vaajakoski. Pojat ovat nipistäneet eroa hieman umpeen. Pitää paikkaansa. Siellä on lähtenyt lähes puoli minuuttia pois, eli Tero Föör on nyt meno päällä. Vai onko Haldin Martomaa kaksikoilla havaittavissa jonkunlaista tarkkailun makua? En usko, että kyllä siellä varmaan täysillä mennään ja tiedetään tilanne takana, mutta tietysti voi olla, että pieniä virheitä tullut ja tässä nyt kuitenkin sekuntipeliä tällä tasolla pidetään, niin tällaiset kiinniotot on mahdollisia. Mielenkiintoinen asetelma tässä myös se, että tässä juoksee Tero Föör ja 3 minuuttia edempänä kulkee Föörin valmentaja Simo Martomaa. Siinä tiet erosivat ainakin hetkeksi. Mitä luulet, onko valmentaja Martomaa antanut Föörille ohjeet juosta sellainen pikkunetti tasapaksu juoksu, että ei tänään tarvitse liikaa rynniä? Niin varmasti näin. Tosiaan kyllähän nämä huippusuunnistajat tuntevat toisensa ja kavereita keskenään, mutta tietysti sitten kun maastossa ollaan ja miestä vastaan taistellaan ja oman joukkueen puolesta, niin ei silloin armoa anneta. Ja tämä näyttää mielenkiintoiselta, että jos tämä trendi jatkuu, niin Vehkalahti ja Vaajakoski on vaihdossa niin suhteellisen lähellä. Mutta tässä tosiaan niin Kahelin Jouni lähti alas tuonne kuvaruudusta vasemmalle kiertämään ja siinä on iso mäki edessä ja todennäköisesti hän päätti kiertää Määniä ja Tero Föör sitten kokee, että on pohkeissa varaa ja tulee nousemaan jyrkän mäen ylös. Ja vajaan kilometrin päästä me tullaan taas sinne niitylle ja nähdään sitten, että mikä reitti oli nopein. Tämmöistä parin minuutin välein olevien kaksikoitten kamppailua tämä nyt on. Siinä on 2 ruotsalaisjoukkuetta, Leksands UK ja Malung noin 4.46 ja 4.49 kärjestä. Ja tämä on varmasti tällaisessa maastokohdassa, kun pysähdytään, niin Ravinanin paidalta se näyttää. Tämä on niin siinä, kyllä. Tämä on Leksand ja Malung on ottanut, Håkan Eriksson on ottanut eri reitinvalinnan tässä on tekisi mieli sanoa, että siinä ei ollut epätietoisuutta sijainnista, sen takia ei pysähdytty, vaan tuota reitin valintaa tarkennettiin, varmistettiin, ehkä juuri sen takia, että hän huomasi, että Eriksson lähti nyt eri reitille. Eriksson on kova juoksija ja tässä on mahdollisuus kiertää jopa tien kautta ja varmasti uskon, että Håkan Eriksson on juossut suoraan rastilta tielle ja kiertää tuolta vähän kauempaa. Mielenkiintoista nähdä hetken kuluttua tuolta pellolta. Yrintö. Tässä on nyt havaittu 2 tämmöistä erilaista reitinvalintaratkaisua. Mikael Jedlicka Tampereen Pyrinnön väreissä. Yrintö kulkee sentään yksin. Ja siinä tosiaan tämä Leksandin Ulle Schärner, eikö ollut näin, että Schärner oli PM-kisoissa mitalleilla? Kyllä, hän sai kyllä hyvää vetoapua Anders Nordbergiltä, jos kohta Nordberg sanoi, että myös Kerner pystyy pitämään loppumatkalla hyvin vauhtia ja kaksikko kulki vastustamaton vauhtia yhdessä. Ja siinä siis Mihail Jedlicka. Sillä tavalla tämä näyttää nyt mielenkiintoiselta, että mitään suuria repeämiä ei tule, jolloin ankkuriosuudelle niin sen lisäksi, että siellä on se terävin kärkitaistelu, niin kyllä siinä aika lähituntumassa on muitakin kovia juoksijoita ja paljon voi vielä tosiaan tapahtua. Yksi norjalaisjoukkue, 4 suomalaisjoukkuetta ja 2 ruotsalaisjoukkuetta. Siinä tiivistelmä 7 kärjestä. Farum Tiisvilde on ensimmäinen joukkue, joka tätä suomalais-, ruotsalais-, norjalaista rintamaa sitten rikkoo.
Kohta kello on jo 5, sinne enää puoli minuuttia. Ja suunnilleen tuolla kello... Ja nyt ollaan sillä niitty kivirastilla, johon tuota pikaa odotetaan kärkeä ja sen jälkeen alkaa erittäin mielenkiintoinen pätkä jälleen kohti vaihtoa. Paljon rasteja, lyhyitä rastivälejä ja erinomaisen hyvät hajonnat. Et jos nyt ollaan porukassa, niin voi olla, että vaihdossa ei enää olla. Ja hajonnoista ei uskalla vielä sanoa mitään, koska tämä hajontapari ankkuriosuuden kanssa, mutta sen voi luvata, että hajontaa on, jolloin Simo ja Mattekin joutuvat molemmat tekemään omaa tiukkaa työtään loppuun asti. Mats Haldinin vahvuutena pidetään sitä, että hän osaa erittäin hyvin sopeutua erilaisiin maastoihin. Tunnetaan muun muassa tällaisten mannermaisten maastojen taitajana. Hän on erittäin vahva rakenteinen juoksija ja aika paljon sen lisäksi tietysti, että harjoittelee metsässä juoksua ja mäkijuoksua, suojuoksua, niin myös kuntosaliharjoittelu kuuluu hänen ohjelmistoonsa ja se näkyy lihaksissa. Ja sieltä Simo... on Kalevarastin paita, mutta se ei ole... On Simo Martomaa kyllä. Ja missä on Mats Haldin? Simo on tehnyt temput tässä. Siinä on ollut, sen voi tässä paljastaa, niin ennen tätä juuri edellä on ollut erittäin mielenkiintoinen hajonta ja pienet rastipisteet vihreällä alueella, eli tiheikössä. Ja Haldinilla on selvästi kiire, hän todennäköisesti tajuaa, mitä on tapahtunut. On varmasti tehnyt 30 sekunnin pummin ja nyt on kiire. Ja nyt alkaa vaativaa suunnistusta, että se kiire voi sitten kostautua. Keskittyminen nyt vähän herpaantuu ja tulee tunne, että nyt pitää Simo saada kiinni, niin voi olla, että pummeja tulee lisää. Mutta hyvän näköistä menoa kyllä Haldin on ilman muuta voimissaan. Ja, eroa on 34 sekuntia, mutta uskoisin, että tällä hetkellä hetkellisesti Haldin näkee Martomaan. Tuossa on nimittäin lähes pystysuora tuommoinen 40 metrin rinne, jossa varmasti jopa nämä miehet joutuvat kävelemään. Joo, ja heti päällä sitten on rasteja pienipiirteisellä alueella ja siinäpä se onkin, että jos juokset selkää kiinni ja kontakti katoaa, heikkenee, niin siinä voi tulla niitä pieniä pummeja. Sitten huipputasollahan nämä pummit on sekuntia, sanotaan, että iso pummi on sitten, kun puhutaan 10 sekunneista. Mutta ne on juuri niitä ratkaisevia pieniä asioita, mitä Kärkkäisen Olli-Pekkakin haastattelussa mainitsi, että pienet asiat tulee ratkaisemaan. Mats Haldinin nivunen leikattiin tammikuussa ja hän on ehkä hieman myöhässä harjoitteluaikataulustaan vielä, jos kohta maailmancupin ensimmäisellä kierroksella esitti jo loistavia otteita. Hänellä on ollut ehkä pieniä vaikeuksia ajoittaa kuntoaan syksyn arvokisoihin. Saattaa olla, että tämä voi hyvinkin olla nyt jopa hyvä asia, että harjoituskauden käynnistyminen hieman viivästyy tämän jalkaleikkauksen takia. Aivan joo, huippukunto on usein ollut ohi silloin, kun on tärkeimmät kilpailut. Ja edellisellä rastilla niin Vehkalahti oli 2.52. Kahelin tulee nyt. Ja Vehkalahti eli myös. Erinomaista työtä tekevät. Jälleen on otettu 20 sekuntia kiinni. 20 sekuntia taas kärkiä niin, kiinni. Nyt siis puhutaan varsinaisesti oikeastaan Fööristä, eli Kahelinan oli lähtiessä tuo 2.02, mutta... Kyllä. Mutta edellisestä rastilta, niin trendi on selvä, eli Vehkalahti, Tero Föör, niin juoksee tällä hetkellä parasta vauhtia. Tero valitteli sairastelleensa pientä flunssan poikasta tässä viime päivinä, mutta eipä tunnu vauhdissa haittaavan. On ollut yli minuutin nopeampi kuin Mats Haldin ja 1,5 minuuttia nopeampi kuin Simo Martomaa tähän mennessä.
hyvä viikonloppu Jukkolan ja Föörin ruokakuntaan, eli Venlojen kakkosankkuri eli Jukkola asuu yhteistä taloutta Föörin kanssa tuolla Jyväskylässä, jossa Tero opiskelee OKL:ssä. Toki Heli opiskelee Helsingissä, mutta avoliitossa kuitenkin ovat. Se on aika tyypillistä, että nämä parit löytyy näin ja siitä on ehdottomasti hyötyä, koska suunnistustaidon kehittäminen on paljon ajattelutyötä ja siinä kun on kaveri, jonka kanssa keskustellaan ja vähän reflektoida omia ajatuksia, niin siitä on apua. Minna Kauppi, Pasi Ikonen ehkä tämän hetken tunnetuin pari. Ja kohta katsotaan sitten, mikä oli tämä Olle Kärnerin ja Håkan Erikssonin reitinvalinnan ero. Matilla on tässä vaiheessa haastettu. Niin, Manhakeri-sarjassa Pöri Vartiainen ja Kaleva Rasti päätit itse mennä katsomaan, miltä metsässä näyttää. No siellä on tietysti ammuissa metsässä hienoa. Ankkurille vielä ohjeita oman metsässäkäynnin jälkeen, niin muuttuuko ohjeet millään tavalla siitä, mitä etukäteen olit antanut? No maailman parhaalle suunnistajille ei oikein uskalla antaa ohjeita, ne on varmasti typeriä. Niin, Martomaa johtaa tällä hetkellä ja hyvin paljon mennään ton viime vuoden viestin kaltaisessa tilanteessa. Uskotko etukäteen itse oikeastaan tähän? Ainakaan tuossa ensimmäisessä haastattelussa et uskonut, että Kaleva Rasti olisi tässä vaiheessa kärjessä. Joo, en uskonut, mutta 3 osuuden jälkeen näytti hyvältä ja 4 osuuden jälkeen, kun Airilla tuli vajaa 1,5 kärjestä. Silloin arvelin, että meilläkin on mahdollisuuksia. Nyt kun itse kävit siellä metsässä, niin oletko tämän jälkeen sitä mieltä, että olisi kannattanut Superkaksarissa lyödä Kaleva Rasti ykköseksi? No, nyt olen sitä mieltä. Selvä, kiitos. Kiitoksia. No niin, takaisin Rastille. Siellä ei nyt ole ketään, mutta siellä kävi 2 joukkuetta, jotka ovat myös nipistäneet parikymmentä sekuntia tuota Martomaa ja Haldinin etumatkaa. Eli Malung ja Leksand, 2 ruotsalaisjoukkuetta. Malungilla siis tuo 43-vuotias Håkan Eriksson siinä. Jedlitska leimaa pyrinnön värit. Håkan Eriksson automyyjä ammatiltaan ja 2 tytön isä. Leksandilla siis Olle Kerner, eestiläissuunnistaja. Joo, ja tosiaan Malungin ankkuri Ben Björsgaard on Jukolan kerran ankkurina voittanut ja varmaan samat on mietteet. Nyt toki takamatka on yli 4 minuuttia varmasti tulee olemaan, mutta kuitenkin niin se on sellainen ero, että kun matkaan lähtee, niin siinä pieni sellainen ajatus on, että kaikki on vielä mahdollista. Bernd Björsgaard on myös viestimaailmanmestari vuodelta 1999 ja viimeksi osoitti ankkurin taitonsa viime viikolla sotilaiden MM-kilpailussa, jossa nosti muistaakseni 5. sieltä Norjan voittoa. Siinä on juomarasti. Pekka, laskepa nopeasti päässä, montako 10 litraa ämpärillistä Jukolan viestiin tarvitaan juomavettä? No jos vaikkapa niin nopealla laskutoimituksella 0,5 litraa per juokse 7000 litraa ja se jaettuna sitten 10 litran päniköihin, niin paljonko sitä tulee? 700 sitä taitaa tulla. 700. Se ilmeisesti selittää sitä, että noita juomarasteja ei ole viety noiden korkeimpien mäkien päälle. Joo, ei. Se on kyllä tärkeää ja varsinkin näille kuntoiluporukoille niin juomarastit ovat suorastaan elintärkeitä. Ja aika pian me tullaan sille kauniille kumparaille, josta on sitten vielä 2 rastia vaihtoon. Ja sitä ennen on tosiaan hyvin pienipiirteistä vaativaa, ehkä parasta jopa, voidaan ajatella, että parasta suunnistusaluetta, mitä tämä maasto tarjoaa tällä kertaa.
Eli vielä voi tapahtua monenmoista ja jotenkin toivon, että vielä tämä tunnelma tiivistyisi, eli tämä takaaja ja porukka niin lähestyisi, jotta saataisiin ankkuriosuudelle vieläkin lisää jännitystä Kalevan Rastin ja Haldenin taistelun lisäksi. Meidän pitäisi, kun nyt Simo Martomaa sillä kärjessä menee ja meillä on enää ankkuri jäljellä, niin pitäisi ehkä arpajaiset järjestää, Pekka, että millä tavalla me tuo Kalevan Rastin ankkurin nimi tänä vuonna lausutaan. Turun metsänkävijät, Surso, tai Terostahan täällä puhutaan ja Kalevan Rastin kaverit ovat ristinneet Sursoon Teroksi, että se nyt on ainakin sellainen tuttu ja turvallinen. No vedä sinä Surso, niin minä sanon Sorsiu, jos menee edes jompikumpi kohdalleen. Kysyin Terolta, että mikä on oikein, niin se on Surso. Selvä. Norjassahan tämä mies tunnetaan nimellä Terje Gundersen ja Suomessa hänen nimekseen on vakiintunut Tero Kettunen. Hetken kuluttua tosiaankin 8,2 kilometrin kohdalta saamme kärjen tilanteen. Uskotko, onko Simo Martomaa vielä yksin kärjessä? No mä uskon, että on kärjessä ja ei Matte kaukana ole, mutta tuntuu jotenkin, että Tero Förin niin hyvä meno jatkuu, että hän nipistää sekunteja nyt sieltä sun täältä ja on hyvä rytmi päällä, että voi olla, että se ero ei paljon yli 2 minuuttia ole. Ja tässä ollaan nyt siellä 8,2 kilometrissä. Punaista ja valkoista on varmasti kärkijuoksijan paidassa, mutta onko se kolmas väri sitten sininen vai musta, se on kiinnostava tietää. Hiljaista on. Suunnistajan huohotus kuuluu yllättävän kauas. Tietenkään nämä äänentoistolaitteet eivät välttämättä sitä sieltä nouki, mutta että se on, kun kone käy kuumana, niin se ääni kuuluu kauas. Nyt täytyy kyllä tunnustaa, että jos huohotuksen perusteella pitää tunnistaa, niin en pysty tekemään eroa Simo Martomaa ja Mats Haldinin välillä. Simo tulee sieltä. Simo tulee, ja onko siinä Matte edellä? Edellä, joo. Ja nyt mennään kovaa, sen huomaa, että nyt on Matte aloittanut jälleen vetonsa. Olisikohan Emil Wingstedt sanonut Matsille, että sitten pikkusen enemmän eroa kuin viime vuonna? Voi olla, joo. Ja nyt tullaan kovaa ja yksi rasti on jäljellä ja sen jälkeen viimeiselle rastille ja loppuviitotus. Ja ohjaamo, kuulinko oikein, että mainoskatko olisi valmis? Panokset kovenevat pikkuhiljaa Sippu Jukolassa ja ruuti alkaa kuivua, kun siirrytään kohti ankkuriosuutta. Sillä mittaa 15 kilometriä ja ajallista kestoa tunti 23 minuuttia ratamestari arvion mukaan. Ja meillä on hyvä seuranta ankkuriosuudelta, saamme sieltä myös runsaasti karttakuvaa, eli lähtökiihdytys nähdään jo tuossa 1,3 kilometrin kohdalta saamme ensimmäisen tilanteen ja kuten huomaatte viimeisen 6 kilometrin aikana noin kilometrin välein seuraamme tilanteen kehittymistä. Ja todellakin karttoja on runsaasti käytössä, koska enää tässä vaiheessa, kun ollaan ankkuriosuudella, ei ole salaisuuksia, vaan voidaan kaikki näyttää hajontoja myöten. Ja siinä vaiheessa, kun tuolla Kahelin katsoo taakseen, se on merkki siitä, että Vehkalahti on todennäköisesti, Vehkalahti oli edellä. Ilmeisesti Kahelin kuuli noita ääniä, että takaa tulee joukkueita, mutta ne ovat edellisen osuuden kilpailijat. Nyt on taas ero kääntynyt kasvuun. Joo, se on edelleen Tero Föhr pitää parasta vauhtia osuudella, on juossut minuutin nopeammin tälle rastille kuin Mats Haldin, mutta nyt Mats on kiristänyt vähän tahtia ja ero on jälleen vähän yli 3 minuuttia. Mutta kuitenkin loistavaa työtä sekä Vehkalahdelta että Vaajakoskelta tähän tilanteeseen.
ruotsalaiskaksikko Malung Leksand oli siellä 4,5 minuutissa viimeksi. Eli pikkuhiljaa olisi mahdollisuuksia, varsinkin kun otetaan huomioon, että Haldin oli juossut sen puolen minuutin etumatkan Martomaahan kiinni. Nyt pitäisi Håkan Erikssonin tulla leimaamaan. Jos otetaan huomioon, että Haldin oli puolella minuutilla typistänyt Martomaan eroa, niin nyt on ehkä joko askel painaa Föörillä ja Kahelinilla tai sitten on tehty virhettä. Ja sieltä Mats Haldin sieltä tullaan kurvaa kärjessä ja Simo on lähempänä kuin viime vuonna, eli nyt ei Emil Wingstedtin tarvitse yrittää mitään voimakasta kiihdytystä, millä pääsisi näkösuojaan. Olisi hauska saada kuvaa tuolta vaihtopuomilta, myhäilevätkö Wingstedt ja Georgiou, että tässä sitä taas ollaan samoissa touhuissa kuin vuosi sitten. Itse asiassa Simo vaikuttaa hyvin vahvalta ja mielihaluja näyttäisi olevan jopa edelle. Joo, näyttää siltä, että Simo on vahvempi. Ainakin vahvempi kuin viime vuonna, mutta voi olla, että jopa painuu nyt Matsin ohi, mutta ei ole helppo paikka Wingstedtilläkään. Viime vuoden tappio varmaan on mielessä ja tässä on maailman paras suunnistaja, kaksinkertainen maailmanmestari. Mutta on Emililläkin merittäjä, että siellä on nyt parhaat kohta maastossa. Ja tuolla teltta-alueella monet herätyskellot soivat varmasti näihin aikoihin. Ihmiset pikkuhiljaa kerääntyvät jälleen katsomaan viimeistä vaihtoa ja ankkureiden taistoa. Sekunnin saa ajanottojärjestelmä eroa näille miehille ja täydellinen uusinta viime vuodesta. 6. osuudella hoidettiin pois muut sotkemasta tätä viimevuotista kaksinkamppailua. Joo, tämä on ehkä sillä tavalla poikkea kuitenkin viime vuodesta, että siinä takana ollaan vähän lähempänä, mutta vaikea kuvitella, että tähän nyt enää muita sotkeentuu tähän voittotaisteluun. Hajonnat, joista nyt kohta puhutaan, kun ankkurit päästetään tuonne metsän siimekseen, niin siinä meillä on ihan mielenkiintoisia rastivälejä ja myös kerrottavaa näistä hajonnoista, mutta pidetään se vielä hetki salaisuutena, kun saadaan näitä ankkureita vähän runsaammin tuonne metsään. Itse olin hyvin yllättynyt Halden Eskoon ankkurivalinnasta, eli Emil Wingstedt viime syksynä maailmancupin viimeisen kierroksen jälkeen sairastui keuhkoklamydiaan ja sairasteli oikeastaan vuodenvaihteeseen saakka, jolloin hänelle syntyi laajan poika ja vuorotellen oikeastaan poikansa kanssa tuo sairastelu jatkui koko kevät talven ja kaiken huipentumana tässä 2-3 viikkoa sitten Haldenin testijuoksussa Emil liukastui tämmöisessä puron ylityksessä, sillä veden alla oli liukas kivi ja Emil kaatui ja sai aivotärähdyksen. Siitä huolimatta Arponen häneen luottaa ja kysytään Haldinin ja Martomaan tunnelmat. Sanoit, että vedit 2 kilometrin loppukirin. Siitäkö oli kyse? No melkein. Takaviimeiseltä oli vaan polku suoraan viimeiselle, että piti vetä täysillä. Tuossa tilanne tuntui vaihtelevan koko ajan, mutta suuria eroja ei syntynyt suuntaan eikä toiseen. Niin, vähän hajonta oli vissi, mutta sitten mä pummasin yhden. Simo pääsi vähän karkuun. Sitten sain taas kiinni. Ja se oli muuten semmoinen ehjä suoritus, jos unohdetaan se 1 pummi. No melkein, vaan tuommoista ihan pientä pari. Tässä on paljon puhuttu siitä, että tämä on hyvin pitkälle toisinto viime vuodelta. Tuntuuko se tuolla metsässä myöskin sellaiselta? Ei, no oikeastaan en mä tiedä. Totta kai juoksen Simon kanssa sielläkin, että vähän sama se on. Mitä sanot nyt sitten? Siellä on 2 kovaa kumppanusta nyt sitten taistelemassa ankkuriosuudella. Minkälaiset asetelmat siellä sun käsittääksesi on? No en mä tiedä, se on... Mä veikkaan, että Emil vetää aika paljon. Ja no, toivottavasti hän on taktisesti hyvä tänään. Näin toivot sinä. Ja sitten... Jatketaan tästä Simon kanssa. Kumpi siellä mahtaa ankkuriosuudella vetää?
No mä luulisin, että alussa ainakin on eri hajontaa. Kyllä jokainen joutuu tekemään, tai molemmat joutuu tekemään omaa työtä, ainakin aluksi. Tuntuu, että ne heitteli sitten vähän tuossa loppumatkastakin noin hajonnat, että kyllä mä suunnistin ihan niinku pitkiäkin pätkiä yksin, enkä tiennyt missä matso. Ihan toisinta viime vuodesta tämä ei ollut, eli silloin olit ehkä vähän hätää kärsimässä tuolla 6. osuudella. Nyt oli jo paikka ratkaistakin, olit karussa puolisen minuuttia. Joo, no mä en toki itse tiennyt tilannetta. Kyllähän toi matsin kanssa meni vähän semmoista hevosen leikkiä on, että se helppoa tänäkään vuonna ollut. Oli ehkä vähän suunnistuksellisempi rata, mikä pikkusen suojasi kuitenkin mua paikkapaikoista. Tuossa kuulemma viikko sitten olit itse vielä vähän epävarma omasta kunnostasi, mutta hyvin tuntui kestävän. Joo, mä olin kipeä toissa viikolla vähän ja nyt on kyllä ollut ihan erilainen olo koko tämän viikon ja ainahan Jukalassa pitää juosta hyvin. Siinä Tero Föhr tuli juuri takaa vaihtoon. Ehtiikö vielä Vehkalahti ja Vaajakoski mukaan voittotaisteluun vai onko tämä Kaleva Rastin ja Haldenin välinen taistelu? En usko, että ehti. Selvä, kiitos. Kiitos. Niin, siinä kärkikaksikko haastateltiin ja 3,5 minuutin tuntumalla sitten Vehkalahti ja Vaajakoski vaihtoon. Tero Föhr sanoi torstaina, että Vehkalahti on tyytyväinen, jos se parantavat viimevuotista sijoitusta, joka oli siis 5 ja varsin hyvältähän tuo nyt näyttää tässä vaiheessa. 21 on tämän jääkiekkokaupungin joukkue eli Leksands UK ja Olle Kerner lähettää matkaan Kalle Dahlinin miehen, joka löi läpi itsensä viime vuonna. Ja nyt Håkan Eriksson on jäänyt tästä junasta nyt jonnekin ilmeisesti. Nämä loppupään hajontarastit ovat jonkun verran ainakin aiheuttaneet ongelmia Håkan, eli lienekö 44-vuotiaan näkö jo sen verran heikko, että pienipiirteisillä alueilla on vaikeuksia. Tuolta Håkan tulee kaartaa, eli sellainen minuutin verran on tullut eroa lisää tähän. Vauhtia näyttää edelleen olevan. Kyllä. Håkanin voi tunnistaa hieman persoonallisesta käsityöskentelystä. Sieltä mies kuviin ja saman tien pois. Tero Föhr käytti osuuteen aikaa 54.06 ja tuo Mats Haldinin tiukka loppuveto teki sen, että Föhr ei kuitenkaan ollut kuin vajaan puoli minuuttia nopeampi, eli Haldin pystyy loppumatkalla jälleen etenemään Föhriä nopeammin. Joo, tämä Malungin nousu ehkä vähän nyt tyssäs. Hyvä juoksu Håkanilta ilman muuta, mutta ehkä pari minuuttia kovempaa olisi pitänyt tulla, jotta olisi syntynyt todellista taistelua. Niin, tekisi mieli sanoa, että Bernd Björskot saa enemmän itsestään irti, jos pääsisi ryhmään mukaan, mutta nyt hän joutuu yksin maastoon. Joo, ja siellä olisi ollut Kalle Dahlin, joka lähti 1,5 minuuttia eteen, ja Kalle Dahlin on vauhdikas kaveri, Euroopan mestari muun muassa. Ja lisää haastatteluja. Niin, Tero Föhr tähän väliin todennäköisesti 6. osuuden nopein aika. Oliko se semmoinen nappisuoritus? No alku oli kyllä ihan nappisuoritus, että vähän juoksin itseltäni jalat alta. Että puoleen väliin meni kyllä ihan nappi ja koitin koko ajan puristaa. Että Håkan Eriksson jäi kyllä saman tien kuin näin siellä. Mutta sitten lopussa tehtiin yksi semmoinen ehkä 40 sekunnin virhe ja ehkä semmoinen yhteensä minuutti tuli tuossa lopussa. Eli sen verran terveisiä tuonne kuuluttamaan, eli yli tuommoinen 40 ikää jo huippusuunnistella ei enää mikään paras vaihe, eli Håkan jää juoksemalla. No kyllä nyt kävi niin, mutta katsotaan sitten miten sprintissä Japanissa. Pääsitte jo tuohon 2,5 minuutin päähän suurin piirtein kärjestä, mutta ero venähti tuossa lopussa tuommoiseen 3,5 minuuttiin. Onko se liian pitkä matka ankkuriosuudella? On se pitkä matka, kun se menee huippumiehet kärjessä. Että täytyy myöntää, että huonomman mahdollisen kaverin Mark sai siihen kaveriksi, että toivon kyllä, että se olisi
Emil tai Thierry. Olette ihan, tai Vehkalaiden Veikot on ihan tästä naapuripitäjästä, niin mitä sillä on merkitystä? Oliko maastotuntelmuksella mitään merkitystä tässä vai onko kaikki huippusuunnistajat aivan samalla viivalla? Kyllä kotietu aina on, että koko ikänsä on tässä ympärillä suunnistanut. Naureskeli jo vähän metässä puolivälissä, että ajatus karkas siihen, että totesin paikoista, että mikä vastasi mitäkin harjoituskarttaa, niin siinä vaiheessa on parempi keskittyä olennaiseen. Että kyllä täytyy myöntää, että suunnistus oli hyvin hallussa ja oli mukava mennä. Selvä, kiitos ja jatketaan Jounin kanssa. Oliko Teron kanssa meneminen tiukkaa puuhaa, voisiko sanoa vähän kokeneemmalle miehelle? No joo, siinä vauhti kyllä kiihtyi siinä vaiheessa, kun Tero sai kiinni, mutta mulla on vähän semmoinen periaate, kun näitä juostaa, että ketään ei päästä koskaan karkuun, että se on ihan sama, että mitä vauhtia juosta. Tähän mennessä Vaajakosken viesti on sujunut erittäin hyvin, vaikka yksi vahvimmista valteista, eli Pasi Ikonen, nyt ei selkävaivan takia päässyt tähän viestiin mukaan. Mitäs arvelet tuosta ankkuriosuudesta? Viiltääkö terä vielä? No kyllä, Jonne on hyvässä kunnossa, että jonkun verran suoritukset on ailahdellut tuossa keväällä ja on kyllä hyvin latautunut siihen ankkuriosuuteen ja luotan kyllä siihen, että hoitaa ainakin tuon 3. sijan meille, että se, että saako sitten kärkikaksikkoa kiinni, jos ne juoksee samaan hajontaan, niin aika epätodennäköistä on, että sieltä yksi mies vetää maailman kovimpia miehiä, niin minuuttitolkulla kiinni, mutta tietysti pitkä osuus, 15 kilsaa, että kaikki on mahdollista. Sikäli mikäli olen Nikulaisen ja Varkoin selostuksesta ymmärtänyt, niin kukaan ei mene täysin samaa hajontaa, että se lienee semmoinen pieni helpotus. Joo, no se on tosi hyvä kyllä, koska siitä on aina hyötyä, että kaksi miestä on yhdessä ja yksi on sitten yksin, niin vetää omaa hajontaansa, että se on kyllä hyvä tieto. Että se on niinku oikeata Jukola-meininkiä, että siinä ei paljon roikkoropet sitten roikun mukana, että ratkaistaan ihan oikeasti suunnistustaidolla tämä kisa. Eli tällä vähän viittasit tuohon Tiumilaan. Joo, kyllä niinku, en ole kyllä sen tyyppisen niinku suunnistuksen kannalla ollenkaan, että kyllä tämä niinku, on Jukolassa toiminut hyvin ja toimii tänäkin vuonna. Että. Selvä, kiitos. Kiitos. Ja kärki siis Halden, Kalevan Rasti ja sitten Vehkalahti, Vaajakoski sijoilla 3 ja 4 ja piipahdamme studiossa. No niin, 57. Jukolan viestin ankkuriosuus on kärjen osalta käynnissä ja viesti on mitä jännittävimmillään. Joku puhuu viime vuoden toisinnosta, kun siellä Kalevan Rasti ja Haldeen menee yhtä matkaa ankkuriosuutta. Näinköhän heidän kesken viestin voitto ratkaistaan. Täällä on nyt saunanlauteilla, vaikka ei kovin lämmin olekaan tälläkään hetkellä, Suomen suunnistusliiton puheenjohtaja Heikki Kauppinen ja toiminnanjohtaja Mikko Salonen. Tervetuloa tänne. Mikko, joka tapauksessa sä oot käynyt jo juoksemassa tuolla avausosuuden. Kerropa nyt tässä koko kansalle, että miten kovakuntoinen suunnistusliiton toiminnanjohtaja meillä onkaan. No ei tässä nyt itseä ruveta kehumaan, mutta aloitusosuuden kävi juoksemassa ja siellä oli hieman yli 200 ja 8 minuuttia kärjen vaihdon jälkeen. Kyllä lopussa piiputtamaan rupesin, mutta sangen tyytyväinen tuohon suoritukseen olen. Itse saan toimia Suomen hiihtoliitossa vastaavassa tehtävässä kuin sinäkin, niin mä sulle sanoinkin, että mä olisin jäänyt 8 minuuttia jo eka rastille vähintään. Mutta se siitä. Heikki Kauppinen, mikä on Jukolan viestin merkitys Suomen suunnistusliitolle ja suunnistukselle yleensäkin? Se on erittäin tärkeää, koska tämähän on valtava näyteikkuna koko tästä lajista ja tätä kautta me saadaan lisää näkyvyyttä meidän lajille, me saadaan lisää harrastajia tälle lajille ja tämähän on sellainen tapahtuma, mikä niinku kruunaa monen suunnistajan vuoden. Eli tämä on niinku vuoden tärkein päivä hyvin monelle. Että tämä on meille kaikille niinku erikoinen päivä ja vie tätä lajia eteenpäin. Ja kun Suomen suunnistusliiton puheenjohtajana täällä olet, niin tämä ei pelkkää edustamista, vaan sinullakin on vielä tuleva osuus edessä omassa joukkueessasi. Joo, Rastihaukat 3 tarvitsee 6. osuudelle vielä viestinviejää ja se on mulle nyt tässä annettu. Ja tässä odottelen juuri sitä, että pääsenkö metsään ennen yhteislähtöä vai olenko sitten tässä isossa yhteislähdössä mukana. Mutta meneepähän sitten joko omaan tahtiin tai yhteislähdössä aina yhtä hauskaa Jukolassa joka tapauksessa mukana olla. Periaate on nimenomaan se, että nauttimaan sinne lähdetään, eikä hampaat irvessä, vaan omaa osaamista ja omaa vauhtia pitää. Mikko, kun tämän Jukolan viestin ikään kuin omistajatahonahan kaukametsäläiset, mutta minkälainen merkitys tällä Jukolan viestillä on taloudellisesti liitolla? No, liitto ei suoranaisesti ole
taloudellisesti hyötymässä tästä tapahtumassa, ei myöskään taustayhteisö kaukametsäläiset, vaan kyllä se taho, joka näistä järjestelyistä vastaa, saa mahdollisen tuloksen myös ottaa niin kuin palkkioksi siitä toiminnastaan ja tulevan toiminnan rahoittamiseen. Eli järjestävä seurayhtymät ovat ne, joille taloudellinen tuotto kuuluu täällä. Eli järjestävä taho kantaa talousvastuut, mutta nauttii myös työn hedelmät sitten. Kyllä näin se pitää olla, että se, joka työn tekee ja riskit ottaa, vastuun kantaa, niin heille tuotto kuuluu. Niin lienee niin, että sitten se suunnistusliiton hyöty ja tulos tulee sitä kautta, että suunnistus sinänsä voi hyvin ja lajia harrastetaan. Siis nimenomaan se, että medianäkyvyys on ylivoimaisesti suurin suunnistuksessa vuosittain Jukolan viestin ympärillä ennen sitä tapahtuman aikana, sen jälkeen. Toisaalta se, että harrastajiahan tämä tuo lajille. Jukolan viestin osanottajamäärät on kasvaneet viime vuosina. He kaikki ovat oman tapansa tulla rasteille löytäneet kuntosuunnistuksiin Jukolaan, mahdollisesti kilpailemaan muulloinkin. No Heikki, kun mietitään tätä Jukolan viestiä brändinä sinänsä, niin Venlojen viestiä kuin Jukolan viestiä, mutta koko tätä tapahtumaa, niin onko tämä sellainen muoto, joka vetää myös nuoria sitten omalla tavallaan puolesta? Nuoret haluavat tulla aikanaan sitten mukaan Jukolaan ja Venlojen viestiin. Joo, kyllä varmasti näin on, että tässä oli just esimerkki omasta seurasta oli, että meillä oli vähän varamiespuutetta ja perjantai-iltana kello 10 soitettiin yhdelle kaverille, joka on jonkin verran harrastanut ja tänä keväänä vähän enemmänkin, että miten olisi, lähtisitkö? Niin se oli 2 sekunnissa vastaus, totta kai. Että kyllä tämä vetoaa nuorisoonkin, ihan selvästi näkyy tässä ja myöskin omasta perheestäni, että mulla on molemmat pojat täällä harrastajasuunnistajana ja kyllä he on täällä viihtynyt myöskin erittäin hyvin, että kyllä tämä myöskin toimi nuorison kanssa. No miten sitten Mikko, kun sinäkin olet tämmöinen hyväkuntoinen aktiivisuunnistaja ehdottomasti, niin miten sinä näet, että kun tämä Jukolan viesti erityisesti on semmoinen monien lajien harrastajien kohtaamispaikka, että täällä on kaikki suunnistuksen merkeissä liikkeellä, mutta täällä on hiihtäjiä ja ampumahiihtäjiä ja on yleisurheilijoita ja jos vaikka mistä lajista harrastajia, jopa jääkiekkoilijoita ollaan täällä törmätty yön aikana. Eli tämä on semmoinen harvinainen laji, että täällä voivat yli lajirajojen eri ihmiset kohdata. Tämä lienee yksi tämmöinen suunnistuksen vetovoimatekijä myös. Kyllä se näin on ja se myös kertoo siitä tavasta, jolla suunnistus ja suunnistusliitto toimii, eli teemme tiivistä yhteistyötä muiden lajien kanssa. Ei voi nähdä niin, että joku laji, ampumahiihto tai jääkiekko kilpailisi meidän kanssa, vaan kaikista urheilulajista pitää ne parhaat puolet löytää ja nähdä ja todellakin haluamme tänne paitsi eri urheilulajien harrastajia, niin muutoinkin mitä erilaisimmista viitekehyksistä väkeä. No sitten vielä puheenjohtajalle kysymys. Mitä ohjeita antaisit Salo-Jukolalle ensi kesäksi, kun he omaa tapahtumansa suunnittelevat? Onko jotain sellaista, mitä viestiä haluat heille lähettää? En osaa mitään erikoisempia ohjeita antaa. Tässä on tässä Jukolan viesteissä erittäin hyvä tämä tiedonsiirtojärjestelmä. Nämä uudet järjestäjät tulee jo hyvissä vaiheissa tähän suunnitteluun mukaan. Ja toivon vaan niin kuin tämmöistä hyvää talkoohenkeä, että asiat hoidetaan hyvää mallia jo hyvissä ajoin, että ettei tunte viime hetken, että semmoiset aina tuppaa olemaan järjestys, että jotain jää viime tinkaan, niin hyvissä ajoin vaan asiat kuntoon, niin näin se sujuu. Sitten samalla kun sulla on Heikki mikrofoni siinä auki, kun Suomen suunnistusliiton puheenjohtajana vastaat, niin kukas tämä viesti voittaa? No mä oon veikannut tämmöistä suomalais-kaksoisvoittoa, eli Kalevan Rasti 1 ja Vehkalahti 2. Entäs Mikko? No en tiedä kehtaako paljastaa, mutta jotenkin lipsahti Halden 1 ja Kalevan Rasti 2. Ajattelin, että sama mikä viime vuonna tapahtui ei voisi toistua, mutta kyllä minä toivon, että Kalevan Rasti voittaisi ja ei haittaa, vaikka Vehkalahtikin vielä Haldenin ohittaisi tuossa ja Vaajakosken teräkin on mahdollista nousta mitalleille, eli toivokaamme kolmoisvoittoa Suomeen. Näin toivotaan, nyt mennään tästä mainoskatkolle sitten. Jukolan viestin kärkiankkurit ovat 2 kilometriä matkaa jo taittaneet ja kertaamme vaihdon viimeisessä vaihdossa. 2 joukkuetta ratkoo väläjään kärjessä viimevuotisen tapaan norjalainen Halden SK ja suomalainen Kalevan Rasti. Toinen välienselvittely, parivaljakko on 3. ja 4. sija eli Vaajakosken Terä 4. ja edellä Vehkalahden Veikot. Sitten Leksands UK, Malungs UK, Skogsmordarna, Tampereen Pyrintö, Turun Metsänkävijät, UK Ravinen, Lapuan Virkiä, siinä 10 parasta. Lisäksi vaihtaneita
Kristiansand UK, josta pitää mainita, että Holger Hott Johansen oli osuuden nopeampi, jopa Haldinia ja Fööriä nopeampi, eli asenne on näillä miehillä edelleen kunnossa ja nyt Antero on maastossa. Jännitys tiivistyy toki. Täälläkin jännitys on siis huipussaan ja kesäkauneimmillaan ei tämän kauniimpaa voi kuvitella paljon maisemaa kuin mitä meillä on täällä silmiemme edessä tänään. On se aivan upea maisema. Maisemia tuskin ehtivät katsella nuo ankkurit, Thierry Jouzot, Kalevan Rasti tai Haldenin sitten Emil Wingsted. Vaikea sanoa, kumpi sieltä nyt tulisi. Varoitus on tullut, että sieltä tulee keltanumeroisia joukkueita. Ja se on sitten sen merkki, että nyt alkaa pian olla kohtuullinen ratkaimisen aika tässä hommassa. Katsotaan nyt sitten, mihin tämä päätyy. Ja toki siellä vielä voisi tulla lisääkin. Eihän se ollut vielä mahdotonta, etteikö voisi olla joitakin muita. Joo, katsotaanpas sitten Kalevan Rastin ankkuri Jouzothan viime vuonna sitten kepitti juuri tämän Emil Wingstedin jännittävässä Jukolan viestissä, ja joka ratkesi aivan vasta sitten viimeisellä rastilla tai heti sen jälkeen. Ja tiedetäänkin, että hän on kova loppukirimies, varsinkin jos on alamäkeä. Ja nyt on tulossa joku keltanumero. Täällä käy kyllä vielä kaiken aikaa muitakin. Nyt täytyy olla hyvin hiljaa kuulostella, kuka sieltä tulee. Tuleeko sieltä Kalevan Rasti, tuleeko sieltä Halden, tuleeko sieltä Jouzot. Näin tulee. Jouzot tulee ensimmäisenä, leimaa ja lähtee saman tien. Ja missä sitten on Emil Wingsted? Nyt katsotaan, mitä kello näyttää. Kello käy tässä hiljakseen. Se käy kaikki sekunteja Kalevan Rastin ja Jouzotin hyväksi. Tarkoista hajonnoistahan me emme tiedä täällä vielä oikeastaan yhtään mitään. Nyt rytisee taas sen näköisesti, että tulee, mutta 6. osuuden ihmisiä ovat nämä. Kyllä nyt näyttää, että Jouzot on pistänyt kyllä kaikkensa peliin. Onhan hän toki keskimatkan kaksinkertainen maailmanmestari ynnä muuta ja 4 maan mestari ja kaikkea mitä tänne kuuluu. Mutta missä on sitten seuraava, missä on Halden ja Wingsted? Onko joku muu kenties tulossa sinne? Ja nyt sen tiedän, että tulee meille pieni varoitus, että Halden on tulossa, mutta kuitenkin on nyt jo suurin piirtein minuutti tappiota. Eli kohta se tappio kasvaa aika suureksi. Kyllähän Kalevan Rasti on lähellä historiallista toista voittoa. Ei se nyt ainutkertainen ole peräkkäin, mutta kuitenkin onhan Kalevan Rastilla sitä voittoja vielä sen lisäksi aikaisemmilta vuosiltakin tuo viime vuoden lisäksi, mutta jännittäväksi varmasti tämä kilpailu menee. Seuraavista meillä ei ole vielä minkäänlaista varoitusta, mutta voi olla, että se varoittajan paikka ei ole sellainen, että hän kaiken näkisi sieltä. Mutta odotetaan nyt, mitä tapahtuu, koska tulee sitten. Ei tullut vieläkään Halden ja 6. osuuden leimaaja kävi tässä. Haldenia edelleen odotellaan, mutta minä luulen, että Kalevan Rastin kannattajat ja kaikki me suomalaiset olemme sitä mieltä, että ei mitään kiirettä, saa tulla ihan rauhassa. Mutta nyt on nyt on jo yli 2 minuuttia tappiota. Eikä tule vieläkään. Kyllä Jouzot on siis juossut paitsi rajusti, niin hän on juossut luultavasti puhtaasti. Ja sitten vastaavasti niin Wingsted on tehnyt virheen. Tosin Wingsted ei ole tänä vuonna ollut entisen veroissa kunnossaan, sairastelut ja muut ovat vieneet kunnon. Ja nyt sitten Wingsted on kiertynyt aika pahasti vasemmalle. Lähestyy kuitenkin tätä Rastia ja menee vasemmalta ohi vielä, menee oikein reilusti ohi. Katoaa tuonne takana olevaan maisemaan, katoaa kauas. Ainakin asusta päätellen hän oli juuri Wingsted. Ja sitten katsotaanpas mitä on
tapahtunut. Nyt hän ei joutunut sitten jo sellaisen paikalle, josta kohta varmasti laskettelee tänne, jos vaan mahdollista. Ei vieläkään, ei tule vieläkään. Kyllähän tämä nyt näyttää Kalevan rastille todella hyvältä. Siellä voivat Vartiainen ja kumppanit olla tosi iloisia. Näyttää ainakin tässä siltä, että Wingstedt pummailee ja reilusti. Ja sitten on ainakin Vehkalahti on tulossa, sen olen kuullut. Ja Vaajakoski myöskin. Eli kyllä tässä Jonnellakaan nyt Wingstedt löysi sitten vihdoinkin tämän, mutta teki todella pahan, teki vähintään minuutin pummin siinä. 3 minuuttia suurin piirtein oli ero Sursoon. 3.20 peräti Jyrki vahvistaa tuossa näin, ja siihen me sitten päätämme. Tämä kärkitaistelu ainakin tiiviimmässä kohdassa on ollut täällä käsin kosketeltavaa, jännittävää, ja siirto pois. No niin, siinäpä ei ole paljon yhteenvetämistä. Se kuultiin Anterolta suoraan, eli Thierry Georgiou on tehnyt virheetöntä työtä, Emil Wingstedt ei. Näin sen täytyy olla, ja näistä hajonnosta nyt voidaan todellakin jo todeta se, että Kalevan rastilla ja Haldenilla on siinä koko ajan, saapuu kuviin. Koko ajan eri hajontaa, mutta nyt sillä ei ole enää paljon merkitystä. Alussa varmasti on ollut merkitystä. Surso on löytänyt omansa ja Wingstedt ehkä perässä ja kummannut. Itse varman näköistä. Siinä näkyy uraa alkuosuuksilta. Tämä on sama rastia kuin katsottiin ensimmäiseltä osuudelta. Siellä näkyy notkossa seuraava rasti ja sitten mennään joen yli kohti vaativia kallioita. Silmujoki siellä häämöttää nytten. Surso menee sillan kautta seuraavaan maastoalueeseen. Kyllä se nyt näyttää aika selvältä, että Surso tiedetään, että hän on hyvässä fyysisessä kunnossa ja kun motivaation kohdalla, niin Sursohan ei tee virheitä. Mutta toki hopeamitalista tullaan käymään ankara taistelu. Saimme tiedon, että joukkue numero 8, joka on UK Orion, on keskeyttänyt maastoon osuudella 6, eli Juri Omelchenkolle todennäköisesti jonkunlainen haaveri sattunut. Orion oli 5. osuudella esimerkiksi 14 sijalla, että näiltä sijoilta keskeytys. Ja nyt meillä olisi sitten se ehkä noin 3 minuutin odotus, ja kiinnostavaa on se, että kuinka lähellä Vehkalahti ja Vaajakoski ovat Wingstedtiä. Emil Wingstedtistä täytyy sanoa, että viimevuotinen kilpailu, tekisi mieli sanoa, että Jukolan Viestin ankkuriosuutta ei ole koskaan hävitty yhtä hyvällä suorituksella. Mies veti käytännössä koko osuuden. Georgiou myönsi, että vauhti oli niin kovaa, ettei ollut mitään mahdollisuuksia mennä kärkeen. Itse asiassa vasta toiseksi viimeisellä rastilla osat ensimmäisen kerran vaihtuivat. On vaikea löytää mitään virhettä Emil Wingstedtin viimevuotisesta suorituksesta. Pojat tekivät nopeimmat osuusajat kaiken kukkuraksi, mikä on aika harvinaista ankkuriosuuden kärjessä. Joo, näinhän se oli viime vuonna ja tavallaan se oli harmi, että toisen piti se kisa hävitä, mutta näinhän se on kovaa maailman huipulla taistelu. Ja tosiaan monta kertaa jo tullut mainittua, että Emil ei ole viime vuotisessa vedossa ja todellakin oli yllätys, että hänet oli ankkuriksi valittu. Ehkä ajatuksena oli se, että Halden olisi muutaman minuutin karkumatkalla ja Emilhän on taitava varma suunnistaja. Ja ajateltiin ehkä, että omassa rauhassa työtään tehden, niin ennen muuta hänet tunnetaan tällaisena vuoristoratamiehenä, että hän on joko erittäin hyvässä tai sitten huomattavasti heikommassa kunnossa vuorovuosittain. Ja
Nyt ainakin Sieltä tulee kevät on ollut aika vaatimaton tällä miehellä. Hyvin kansainvälinen mies. Ruotsi on siis kansallisuus, mutta asunut, opiskellut, työskennellyt jo pitkään Norjassa ja asuu Haldenissa saksalaissuunnistaja Anja Mattikin kanssa. Ja heille siis syntyi poika Liam nimeltään tammikuussa muistaakseni. Hyvän näköistä menoa ja nyt ero on vakiintunut tähän 3 minuuttiin. Ja nyt tosiaan vaihdetaan maastoa Silmujoen yli, mennään vaativalle Kallio-Ylänkö-alueelle, jossa on paljon rastia, lyhyitä vaativia rastivälejä. Toki Jursokin voi virheen tehdä ja peli vielä tasoittua. No, nyt on todellakin mielenkiintoista nähdä, miten tämä taka-ajoletka ja lähellä ovat. Onko sinulla, Pekka, tietoa Lauensteinin ja Lakasen hajonnoista tässä alkumatkalla? Joo. 4.22 ovat on tulleet ero. tähän mennessä samoja hajontoja ja jatko näyttää siltä, että hajonnat alkavat hajottaa tätä parivaljakkoa, eli Pojat tästä eteenpäin. pumaavat hieman tätä rastia, eli tuolta eksyivät hieman No ehkä väärälle joo, uralle. sekunti meni siinä, mutta tosiaan niin näillä nyt sitten tulee hajonnat eteen ja Jonne joutuu tekemään omaa työtään, jos nyt sitten on ollut vähän niin kuin tällainen tarkkailurooli tuossa perässä. Jonne Lakanen, 25-vuotias fysiikan opiskelija ja kitaristi. Nuorten maailmanmestari aikoinaan pikamatkalta ja viestistä senioripuolella se viimeinen askel vaikkapa isoveli Janin tasolle on vielä ottamatta, mutta nuoresta miehestä on siis vielä kysymys. Joo, Jonne on ollut aina suuri lupaus pikkupojasta lähtien ikäluokkansa parhaita ensin Suomessa ja sitten maailmassa, mutta se viimeinen askel maailman huipulle niin on vielä ottamatta ja ehkä sellainen suunnistusrutiini, varmat suoritukset niin puuttuvat, eli välillä tulee aivan upeita juoksuja, mutta sitten saattaa tulla todella heikkoja suorituksia väliin, eli siinä olisi paljon opittavaa isolta veljeltä Jani Lakaselta, joka on kisasta toiseen itse varmuus. Lauenstein taas on lääketieteen opiskelija Bernin yliopistosta, 24 vuotta miehellä ikää, eli aika lailla samanikäiset miehet siinä yhdessä juoksevat. Lauensteinin kovin meritti ehkä MM-viestin 4. sijaan vuodelta 2003 omista kotikisoista. Ja tässä pitää nyt muistaa, että tämä on pitkä rankka osuus, 15 kilometriä kaiken kaikkiaan, niin varmasti taas ne viimeiset kilometrit, 2-3 kilometriä voivat olla hyvinkin ratkaisevia. Tuo maasto, se todellakin kuluttaa lihaksia. Siinä tulee sellainen turtaväsymys, vaikka vielä happi kulkisikin, niin lihakset kerta kaikkiaan väsyvät. Seuraavana odotuksessa Kalle Dahlin. Emme ole saaneet ennakkovaroitusta, mutta hän lähti 5. matkaan noin 1,5 minuuttia ennen. Ja siinä Euroopan mestari. Dahlinilta vaikuttaa. Eli löi vanhoilla, ei vaan se on Maalun Berg Jörsgård. Ja Berg on samassa vauhdissa kuin Lauenstein ja Lakanen, eli Thierry on ollut selkeästi kiireisin mies tällä ensimmäisellä 5 kilometrillä. Missä on Kalle Dahlin, mies, joka löi läpi itsensä viime vuonna Tanskan EM-kisoissa yllättäen voittamalla normaalimatkan? Kalle on ehkä vähän toisen tyyppisten maastojen mies, että josta kertoo menestys Tanskassa, eli taitaa mannermaiset maastotyypin, ehkä tämä pohjoismainen maastotyyppi ei hänen askeleelle
aivan täysin sovi. Ja se on tietysti niin, että jos juoksu ei kulje, niin myös suunnistaminen on paljon vaikeampaa. Hän on painiskellut myös hyvin sitkeän reisivamman kanssa, että harjoittelu on pitänyt tehdä lähes kokonaan muuten kuin juoksemalla ja vain kisoja juostaan ja niitäkin säästeliästi. Sehän on yksi tyypillinen piirre ruotsalaista harjoittelussa kaiken kaikkiaan, että heillä on tämmöistä monipuolista cross-training-tyyppistä harjoittelua. Siellä on spinningiä ja erilaisia jymppiä ja monenmoista muutakin harjoittelua kuin juoksua. Dahlin asuu Falunissa. Hän opiskelee liikunnan opettajaksi ja eipä kuulu Dahlinia, joten otetaan seuraavaksi kuviin Jari Piirainen. No niin, Jukolan viestin kärki menee menojaan tuolla ankkuriosuudella ja eletään jännittäviä hetkiä tämän viestin ratkaisun osalta. Ja tänne studion on palannut pari manageria, eli Börje Vartiainen Kalevan Rastista ja Kari Arponen Haldén SK:sta. Tässä vaiheessa viesti on ehkä niin kuin kaikkein jännittävimmillä, vai onko Börje viesti on ratkennut? 3.24 oli ero tuossa Haldéniin edellisellä TV-rastillamme. No, tähän asti olen esiintynyt vaatimattomasti, mutta nytpä poikkean tästä ja sanon nyt se on ratkennut, ellei tule jotakin onnettomuutta. Eli kyllä tuo Thierin meno tuolla kun katselimme, niin hän meni kuin nuori hirvenvarsa tuolla kuin leijuen ilmassa tuota hakkuaukkoa alamäkeen päin, eli näytti siltä, että sieltä tulee päivävoittaja. No kyllä se niin minustakin näytti ja Thieri on ollut nyt viikon verran erittäin niin herkässä kunnossa. Kari Arponen, onko sinulla tietoa, että onko tuolla maastossa teidän ankkurilla Emilillä jotain ongelmia vai onko pummausta tapahtunut jotain muuta? Joo, kyllä mä luulen, että siinä on ihan klassinen virhe tullut, eli joko Thieri on pressannut niin kovaa tai sitten Emil on tehnyt itse virheen. Eli mä yhdyn kyllä siihen, mitä Börje sanoi, että nyt näyttäisi vähän siltä, että ei välttämättä ole ihan enää omissa käsissä, että vaatii kyllä Thieriltä sitten tietysti virhettä, jos meinataan vielä voittokamppailuun tulla. No mites Kari, onko takatulevista niin kuin Vehkalahdesta ja Vaajakoskesta uhkaa nyt sitten? Siinä oli 58 sekuntia edellisellä TV-rastilla eroa Haldén ja näiden kahden takaajajan välillä. Miltä se tilanne tuntuu? Tietysti vielä ei näköyhteyttä ole, mutta kyllähän tahdin pitää Emilin osalta parantua, jos meinaa, että muuten ihan selvästi Mark Lauenstein tietysti ja tulee varmasti ohi sieltä, ja samoin Jonne, mutta kyllä mä vielä uskon Emiliin totta kai, että se hopea nyt ainakin pystyttäisiin siinä pitämään. Niin muistetaan, että kuitenkin ankkuriosuuden pituus on tuolla 14-15 kilometrin luokkaa, eli siinä on vielä pitkät matkat suunnistettavana ja niin Kalevan Rasti kuin Haldén kuin sitten Vaajakoski ja Vehkalahtikin, niin kaikkien täytyy onnistua pärjätäkseen tässä kisassa. Minkälaisia ajatuksia Börje sinun mielestäsi tuolla nytten urheilijan päässä liikkuu, kun hän menee siellä kärjessä? No joo. Thierin päässä varmasti on 100% keskittyminen suunnistukseen. Luulen, että hän saa tietää tuolla väliaikarastilla tilanteen ja se ei Thieriä mielestäni hermostuta ollenkaan, että päinvastoin parantaa hänen niin keskittymistään. No entäs Kari, kun Emil siellä menee, hän on todella kokenut suunnistaja hänkin, että kun hän tietää, että nyt virhe tuli, pystyykö hän ottamaan ikään kuin itseään niskasta kiinni ja paikkaamaan tuon virheen? Kyllä varmasti tuommoisen virheen jälkeen niin negatiivisia tunteja paljon tulee päähän ja ihan kertaheitolla niitä ei pysty heti pois ottamaan, mutta mä uskon, että hän pääsee aika nopeasti uudestaan rytmistä kiinni ja sitä varten tietysti on paljon talven aikana jo monta vuotta tietysti aikaisemminkin töitä tehty. Kun tässä tämä viesti on kohta ratkeamassa kärjen osalta, minkälaisia tuntemuksia tämän vuoden Jukola on teissä herättänyt? Börje ensin lyhyesti. No joo, vielä tässä oikeastaan ei ole analysoinut asiaa ollenkaan, että mielestäni Kalevan Rasti lähti haastajana tähän kilpailuun ja toiveessa oli päästä 6. osuulle tuossa kärjen mukana ja sitten oli luottoa tähän kahteen viimeiseen mieheen, että näin kilpailullisesti se on mennyt upeasti, mutta ei niinku, että miksi näin on käynyt, että hieman niinku siipirikolla joukkueella näin hyvin yllettiin, niin sitä pitää miettiä vähän tuonempana. Nyt tulee kuulokkoisiin tuolta meidän ohjaajalta tietoa. Nyt on meidän pakko mennä eteenpäin. Jätetään haastajajoukkue Haldén tässä vaiheessa haastattelematta. Onnea menestystä molemmille joukkueille. Katsotaan, kuinka viesti se käy. Ja nyt eteenpäin. Kiitoksia. Kolmas joukkuetta haasteltiin aikaisemminkin ja nyt tässä on Keijo Nurmi sitten vieressä. Miltäs tuntui tuon sun suorituksen jälkeen? Menikö niin kuin piti? No loppuun ihan
ei mennyt ihan toiseksi viimeisen rastilta tullut aika paha sivuajo. Muuta meni ihan, mutta vanha mies ja pitkä matka, niin ei tahdo jaksa. Onko hajukaan monentena tällä hetkellä mennään? Se on varmaan 9,5 vaikka oltais noita ollut. Ja aikaa on kulunut? Runsaasti. Tarkemmin en osaa sanoa. No mitä siellä on sitten odotettavissa vielä seuraavilta etapeilta? Että... No kyllä mä luulen, että se pikkasen paranee tuosta näin. Tulee nuo kokenemiehessä seuraavaksi kehiin. Just Pekka ja Kuusisto Seppo, 2 seuraavaa osua. Siellä on kokemusta. No mites teikäläinen, tuletko ensi vuonna taas uudestaan ja sitä seuraavana vai Kyllä. Tämä on nyt mulla 19 juostu ja eiköhän sitä vielä jatketa. Eli teidän joukkueessa on enemmänkin näitä useasti käyneitä joukkueen miehiä. On juu. Olisi vaan ensi keväässä sillä lailla, että pystyisi vähän harjoittelemaan, kun nyt on vain jalan kanssa ongelma tuossa keväästä. No mites tämä kesä sitten, jääkö tämä Jukolan viesteihin tämä juttu vai? Ei todellakaan, että yritetään tuohon Finvitosella vielä. Sinne lähdetään ja mitkä siellä on sitten tavoitteet? No, sanotaan, että suunnistuksellisesti yrittää puhtas suorituksen, niin ei ajallisesti ei sit tuossa sano mitään. Kun menisi suunnistus sellainen suht kohta, se riittäisi mulle. Mutta nyt vaikuttaa siltä, että teidän joukkueen tavoite tulee luultavasti täytettyä, eli maaliin päästään. No, näin mä oletan ainakin ja toivon. Hyvä. Ei kyllä pojat se perkka sitten. Ei siinä. Hyvä, oikein paljon kiitoksia. Kiitos. Ja tietokone kertoo, että Rastilukon joukkue 3 osuuden jälkeen 1000 sakissa, eli sijoitus tällä hetkellä 953 ja mainokset. Tervetuloa takaisin Sippolaan ja Jukolan viestin ankkuriosuudelle, ja meillä on karttapaloja valmiina, mitä ankkurit ovat juosseet. Pekka, tässä pikkunätti alku. Sinulla on tiedossa, mitkä olivat Wingstedtin ja Georgiun hajonat näillä ensimmäisellä 2 rastilla. Eli tuolta vasemmalta kilpailukeskuksesta on lähdetty liikkeelle ja ykkösrasti, siinä näkyy tämä hajontapari. Ja Kalevan rasti, Surso on ottanut tämän ensimmäisen rastin, eli rastin, joka tulee ensin vastaan, ja vastaavasti sitten tuolla 2. myöskin tämä ensimmäinen rasti, jolloin voidaan ajatella, että Sursolla on ollut ehkä vähän nopeampi tämä alku. Ja sitten hajonat ovat silleen jatkuneet, että tämä seuraava rasti on ollut yhteinen, eli se on ollut tuo alempi eli yläpuolella oleva, alempi, kun mä katson korkeuskäyriä, mutta kun katsotaan kuvaruudusta, että kumpi on alempana ylempänä, niin tämä ylempi on ollut heidän yhteinen rasti, ja sitten on menty vipun rastille. Vipu oli tuolla kartan yläreunassa olevalla kumpareella. Ja varsinkin tässä pitemmällä välillä on ollut tätä hyvää reitinvalintaa, luovimista käyrien ja vihreän välissä. Sitten erinomainen hajonta viettävään rinteeseen. Tässä on paikka, jossa oletettiin, että voisi tapahtua. Joo, Kalevan rastilla, eli Sursolla on ollut tämä vasemmanpuolimainen kumpare tuolla pienen aukon takana, ja Haldenilla sitten tämä oikeanpuolimainen notko tai nenäkö, tuo rastipiste on täällä mäen päällä ylhäällä, ja siinä juuri on ollut mahdollista, että Wingstedt on juossut Surson perässä tuonne vasemmalle ja sitten on joutunut nousemaan rastille. Sitten siirtymäväli Silmunjoen yli, mutta mikroreitin valintaa riittää kuitenkin. Joo, siinä on tämä joen ylitys ja siirrytään uuteen maastoon, uudelle maastoalueelle. Tästä eteenpäin rastille 19 niin on putkiosuutta, eli juostaan ankkurit niin kaikki samoja rastivälejä. Näille huippujoukkueille tällä pitkällä välillä täältä alhaalta tämä kierto lienee liikaa kuitenkin. Ja sitten on melko hankala rasti, ja tässä on näitä kiellettyjä alueita, näitä Natura-alueita, joiden välistä. Joo, toi on ihan parasta maaston osaa, mitä täältä löytyy, noin jos ajatellaan maisemaa. Ja siinä on todella suojeltu näitä Natura-kohteita. Siellä on sellaista luonnonpuistomaista aluetta,
puita lepoasennossa niin sanotusti ja sitten Ja tullaan kun tälle. kohta tullaan rastille 15, niin tässä ratamestari Marko Uotila on sitten kattanut parasta pöytää. Joo, eli seuraava kuva tulee tuolta rastilta 15, sitä ennen juostaan tuolla mäen päällä avonaista, mutta sitten kun mennään tuonne rinteeseen, niin siellä on vaikeita ja pitää olla hyvin kartalla ennen kuin pudottelee niille lipuille. Ja nyt tosiaan ollaan siellä hakkuun reunalla, eli rasti numero 15 on Thierryllä nyt sitten tavoitteena. Jos Thierry on tasaisen vauhdin taulukkoa jatkanut, niin minuutin sisällä näihin kuviin hänet pitäisi saada. 8,7 kilometriä on siis takana, eli yli puolen matkan ollaan jo ankkuriosuudesta. Ja nämä rastivälit, joita äsken käytiin läpi, varsinkin nämä rastivälit juuri ennen tätä pistettä, niin sopivat Thierrylle erinomaisesti. Eli hän on keskimatkan kaksinkertainen maailmanmestari. Keskimatkalla nimenomaan juostaan lyhkäisiä, vaativia rastivälejä. Hän on siinä lajissa aina parhaimmillaan. Ja en usko, että Emil on näillä väleillä ainakaan niin Thierry ajanut kiinni. Thierry kärsi syksyllä siis rasitusmurtumasta ja vasta tammikuussa pääsi kunnon harjoittelun makuun. Ikää miehellä saavutuksesta huolimatta vasta 26 vuotta ei ole tässä. Ja tosiaan Thierry on nyt viikon harjoitellut tuolla Sipoossa ja ollut täysihoidossa siellä Urpo Väänäsen Sipoon kodissa ja Urpo on tehnyt hyviä harjoituksia ja jälki näkyy nyt sitten varmaan tänään. Jos täysihoidosta puhutaan, niin Urpon vaimollakin on varmaan ollut sormensa pelissä Urpon tuntien. Todennäköisesti. Ja sieltä. Siinä Lyonissa asuva biologian opiskelija. Isä on mukana valmennuksessa ja myös isoveli Remi oli viime vuonna Ranskan MM-joukkueessa. Ja on perfektionisti tässä lajissa, eli haluaa oppia joka päivä uutta suunnistaa lähes päivittäin, treenaa taitoa, kokee, että aina on kehittymisen varaa. Vaikka on kaksinkertainen maailmanmestari, niin kokee, että voi kehittää sekä näitä teknisiä taitoja että suunnistusajatteluaan, keskittymistään, psyykkisiä ominaisuuksia. Täydellisyyden tavoittelija. Thierry on tälle kaudelle tuonut mukanaan toisen miehen Kalevan rastiin, eli nuori lupaus Philippe Adamski on ollut heidän joukkueessaan ja uskoisin, että oli ensimmäinen mies, joka ei mahtunut tänä vuonna Kalevan rastin ykkösjoukkueeseen. Oli siinä Tiiumilassa. Joo, ja Thierry tosiaan on nyt muutaman vuoden ollut Kalevan rastissa ja on kiitellyt kovasti niitä olosuhteita, mitä Kalevan rasti on hänelle luonut. Ja nimenomaan tällä taitopuolella niin Börje Vartiainen ja kumppanit ovat tehneet Thierryn kanssa paljon töitä ja Thierryn taito on kehittynyt sille tasolle, missä se tällä hetkellä on. Ja kun Thierry on Joensuussa väännetty teroksi, niin Philippe Adamski on kuulemma pena. Mutta yhtään sanaa ei vielä ole suomea opetellut. No kiitos ja ole hyvä sujuvat, mutta muuten sitten tullaan toimeen englannilla. Suomi on vaikea kieli, on pieniä nyansseja, on aivan eri asia sanoa esimerkiksi ole hyvä ja olen hyvä. Ja nyt Thierry on siis menossa kohti rastia 16, eli juoksi äsken siitä sen rastin ohi. Se ei ollut hänellä kartalla, vaan tuo rasti 16 ja siinä näkyy noita natura-alueita, niiden välistä taas mennään pois tästä. Ja nyt jos ajatellaan tuota takana tulevaa ryhmää, niin tässä olisi ehkä mahdollisuuksia tehdä jonkunlaista fyysistä harvennusta sitten ensimmäistä kertaa. Joo, ja tämän jälkeen muutenkin alkaa sellainen, voisiko sanoa fyysisempi osuus, eli pitempiä rastivälejä. Ja ikään kuin tämä suunnistustyyli muuttuu vähän karkeammaksi ja vauhdikkaammaksi.
Se on Wingstedt. Ottanut vähän kiinni. 2.51. Hän on saanut otteen takaisin. Eli kyllä tästä nyt on, varmasti tiedämme sen, että Wingstedtin kunnossa ei ole suurempaa vikaa. Tuo ero ei ole sillä syntynyt, vaan joko heti noissa alun hajonnoissa virhe tai sitten se viettävä rinnehajonta, mikä oli ennen Anteron rastia. Joo, mutta nyt selvästi on rytmi taas löytynyt ja varmaan itseluottamusta on tullut. Ja varmasti ammattimies tuommoisen virheen jälkeen haluaa näyttää myös, jos ei muille, niin vähintään itselleen, että osaa suunnistaa. Ja vilkaisi kuitenkin taakseen, että joko sieltä muita tulee. Ja Antero on varmasti valmiina odottelemaan Thierryä. Näin olemme täällä viimeisellä metsärastilla, josta meillä on ääniyhteys sinne ja odottelemme tässä tietysti kärkeä aivan muutaman hetken kuluttua. Eihän tämä kauan enää missään nimessä varmaankaan kestä, mutta onhan täällä ollut nähtävää ihan yllin kyllin. Tämä on ollut jännittävä, hauska, mielenkiintoinen viesti ja on sitä varmasti vielä loppuun saakka, en minä sitä epäile ollenkaan. Ja tässä on nyt sitten 2 sellaista valintamahdollisuutta tulla, mutta minä luulisin, että jos esimerkiksi Kalevan rastin Jojo tai Jojo, kuinka vaan on tulossa sieltä, niin silloin se tietää sitä, että hän varmasti valitsee tuon suoran suunnan. Tosin tietysti jos hän tietäisi, minkälainen etumatka hänellä on ollut, niin hän voisi varmistella ja tulla tuolta tienmutkan kautta ja nousta sitten polkua pitkin tähän ylös, mutta ei vielä näy. Vieläkin on aivan hiljaista. Tämä ei ole enää ihan sellainen rasti, jossa kukaan ei ole käynyt, mutta 3. osuuden kilpailijat täällä ovat viimeksi käyneet. Eli ei ole käynyt aivan oikein, he menivät tuota polkua pitkin tästä vähän ohi. Eli kyllä tämä rasti on myöskin koskematon toistaiseksi. Ja toivottavasti pian löytyy sellainen kilpailija, joka tähän onnistuu rakentamaan leimauspaikan itselleen, leimaa, tekee sen kuin tuli ja leimaus hetken päästä. Nyt näkyy, tulee siellä rindet alas, siellä aika jemptisti tulee, ja tulee Kalevan rasti. Thierry Jourgeau tulee ja näin hän on tässä leimauspukilla. Siinä nopea leimaus, hän on harjoitellut myös tätä ihan reippaasti, näin se pitää ollakin. Sillä tavalla oikein kunnon mies tämän homman tekee ja hoitaa. Olipas se hieno esitys, siinä ei kauan aikailtu, ei mietiskelty, ei mitään muuta kuin leima ja sitten hän katoaa tuonne näkymättömiin. Se oli ammattimiehen työtä. Näin sanoisin, että kyllä nyt voisi sanoa jo, että suomalaiset ja Kalevan rastin kannattajat voivat varmastikin olla aika mielissään tästä homman tällaisesta vaiheesta. Ei siinä oletettavasti enää mitään tapahdu, mutta meidän pitää aina kuitenkin muistaa, että suunnistus on sellainen laji, jossa tietysti kaikki on mahdollista aina vielä viimeiseen rastiin saakka, mutta kun näin taitavasta useampi kertaista maailmanmestarista on kysymys, kun Jourgeau on, niin silloin on vaikea uskoa mihinkään muuhun. Mutta kun meillä tässä vielä on jonkin verran aikaa, niin nyt odottelemme. Nyt saattaa olla, että seuraava valinta onkin jostain toiselta suunnalta eikä sieltä. Ja todennäköisesti kuitenkin Haldenin Emil Wingstedt on tämän rastin valinnut, mutta voi olla, että hän kuitenkin nousee sitten tuosta vähän viereisestä kohdasta, joka on ihan hyvä kohta nousta tähän samaan paikkaan. Ja jos tämä on siis Halden, niin kuin meidän varoituksemme kertoo, niin se tietää sitä, että Halden on kyllä kaventanut vähän tätä etumatkaa, mutta voihan olla, että varman päälle on Jourgeau ottanut, on sitä kuitenkin vielä reilusti yli 2 minuuttia joka tapauksessa. Eli 2 minuuttia on juuri
hetki sitten jo mennyt. Ja nyt, jollei aivan heti tule, niin silloin me uskomme, että homma kärjessä on selvä. Ei näy vielä Wingstedtiä eikä ketään muutakaan, joten ainoastaan Kaleva Rasti on tämän rastin käynyt ja mennyt eteenpäin. Ja näin päättyy metsäosuus. Ja kuten kuvasta näitte tuolla edellisellä rastilla tapahtui myös. Vehkalahti, Vaajakosken Terä edelleen pitävät seuraa toisilleen ja järjestyskin on säilynyt samana. Eroa kärkeen noin 4.54. Ja nyt myös Bernd Björskot on joutunut ajallisesti antamaan myöten tällä taipaleella. Taitaa olla juuri siinä leimaamassa. Kyllä. Se oli Malung ja tuli Bernd kuin Björskot. tilauksesta, kyllä. Mutta 2 minuuttia hitaammin juossut kuin Thierry Surso. Surso on ollut 3 minuuttia nopeampi kuin Emil Wingstedt. Eli se alun noin 3 minuutin virhe niin näkyy koko ajan täällä kuvaruudulla. Vaikka nyt Emil ilmeisesti pikkasen saavuttaa, mutta tuskipa mitenkään ratkaisevasti. Meillä nyt on tietysti vertailuryhmää vasta 5 ankkuria tässä, mutta vaikuttaa siltä, että Jorsu on juoksemassa jälleen kärjessä lähtien ankkuriosuuden nopeinta aikaa. Ne on aika kovia suorituksia, varsinkin henkisesti. Ne on kovia, että ehkä tuolta mitä katsottiin alkupään väliaikoja, niin Valentin Novikov oli aloittanut vähän kovempaa kuin Thierry Surso, eli Deltan ankkuri, mutta että tietysti se, että missä tilanteessa juokset, niin sille pitää antaa myös oma arvonsa. Jos kärjessä juokset nopeinta vauhtia, niin se on aikamoinen osoitus kyllä sekä kunnosta että taidosta että hermoista. Itse asiassa Lynxin Roman Ryabolov on ollut kaikista nopein. Hän on hyvä vauhtissa letkassa yhdessä Göteborgin Fredrik Löfgrenin kanssa. Ja pian saamme lisää karttoja ja katsotaan miten kisa etenee tuolta Anteron. Ja Wingstedtistä pitää sanoa, mehän vähän tuossa jo hieroimme käsiämme, että toista sijasta saadaan kovaa kamppailu, mutta nyt Wingstedt hyökkäsi uudestaan ja vaikuttaa siltä, että Vehkalahti ja Terä ratkovat 3. osuutta. Ja tässä olisi sitten maastoa, jossa on mahdollisuus laittaa kone punaiselle. Kyllä, eli tuolta rastilta 17 antoi Antero raporttinsa ja taas tullaan tähän Silmojoen ylitykseen rastille 18 ja sitten rastilla 19. Kun on leimattu, niin tullaan myös kamera kuvaan ja siitä sitten on jälleen hajonta, eli rasti numero 20 hajonta rasti ja sen tyyppinen rasti tuo 20. Siinä voi vielä jotakin tapahtua tiheikössä pieniä pisteitä, mutta tämä vaihe, jossa nyt mennään, niin on aika helppoa näille huippumiehille ja siinä pidetään kyllä kovaa vauhtia. Se absoluuttinen nopeus on varmaan noin 3 minuutin kilometri vauhtia. Ja tuossa 19 rastilla se kamera ei ole tuossa rastilla, vaan se oli siinä totutulla paikalla siinä palaneen metsän aukossa. Näin, ja sitten tosiaan tulee hajontaa ja sitten meillä on vielä kuvausrasteja 2 kappaletta ennen kuin tullaan tänne maalialueelle. Kalle Dahlin on ollut kyllä selvästi alisuorittaja tällä ankkuriosuudella. Siinä hän on saanut seuraa Juha Sorvistosta ja Karsten Jörgensenistä. Reilu 12 minuuttia heillä matkaa ja jos katsotaan Dahlinia, niin hän esimerkiksi Jorsulle hävinnyt jo 7 minuuttia. Kyllä, ja Hannu selostaa siis täältä edelliseltä kuvausrastilta vielä tilannetta ja nyt tälle rastille odotetaan
Sursoota hetkellä minä hyvänsä ja sieltä hän tulee ja nyt siinä on reitinvalintaa jälleen, että miten tämä aukko kannattaa kiertää ja hän pudotti ilmeisesti tielle, ainakin tien suuntaan lähti. Siinä on mahdollisuus vähän kiertää tien kautta tätä kaikkein pahinta tiheikköä. Katsotaan. Ei, kyllä hän lähti tulemaan sittenkin aukon reunaa pitkin. Siellä on näitä edellisten osuuksien uria, jotka vaikuttaa näihin reitinvalintoihin. Seuraava rasti on ehkä ankkuriosuuden vaativin piste. Siinä on hyvä reitinvalinta ensin rastin läheisyyteen ja rasti sijaitsee vihreällä alueella, joka tarkoittaa karttamerkkinä tiheätä, vielä tiheämpää maastoa kuin mitä tässä kuvissa näkyy. Ja siellä pieni noin metrin korkuinen kumpare, yksinäinen kumpare. Siinä todella mitataan sitten Sursoon taidot. Ja tämä kyllä seuraava rasti haiskahtaa tuommoiselta ratamestarin viritykseltä, että siinä olisi kaksinkamppailussa mahdollisuus tehdä suunnitusratkaisu, koska siinä on erittäin hyvä tuommoinen pitkittäishajonta. Eli otetaan se tilanne tähän näkyviin. Eli reitin valinta molemmille rasteille käytännössä aivan sama, hyvin samantapaiset pisteet tuossa peitteisessä näkyvyydessä ja hyvin helposti käy semmoinen tilanne, että olet menossa itse tuolle jälkimmäiselle rastille ja yllätyt, kun kaveri leimaakin 100 metriä aikaisemmin. Niin, tilanne on se, että Sursoolla on tämä oikeanpuolimainen rasti ja Wingstedillä tämä vasemmanpuolimainen rasti. Ja odotimme vesikielellä sitä tilannetta, että olisivat yhtä aikaa lähestyneet näitä lippuja. Mutta nyt Thierry saa rauhassa ottaa tämän rastinsa ja sen jälkeen tullaan rastille numero 21, joka on tuttu niittyrasti. Lauensteinin ja Lakasen asetelma tällä 20 rastilla? Joo, katsotaan se täältä hajonta. Elikkä siellä heillä on sama hajonta, eli he käyvät tuolla rastilla, joka on sama kuin Thierryllä, eli se oikeanpuolimainen kumpare. Eli siinä ei heidän välillä todennäköisesti tule eroa. Ja nyt pitää todeta, että ei tuo nyt epäinhimillistä tuo Thierryn vauhti ole ollut. Siellä nimittäin sijoilla 11 eteenpäin oikeastaan kaikki miehet ovat liikkuneet kovempaa. Jörgen Rostrup, ennen kaikkea Valentin Novikov on ollut lähes 2 minuuttia nopeampi. Jamie Stevenson, François Gonon, Maxim Davidov, Henrik Löfors, Michele Tavernaro ja David Andersson, kaikki nämä ovat menneet kovempaa. Ja nyt tuo kärkikaksikon ero alkaa vakiintua tuohon 3 minuuttiin. Joo, siltä se näyttää. Eli Emil kävi leimaamassa ja tilanne on kutakuinkin vakiintunut tähän nyt 3 minuuttiin. Molemmat juoksevat varmasti nyt virheittä. Mutta tosiaan tämä seuraava rasti on vielä sellainen, että odotetaan se rauhassa se tilanne ja sitten kun tullaan kuviin sinne niitylle, niin luulen, että silloin meillä on sitten tiedossa, kuka Jukolan Viestin tänä vuonna voittaa. Terällä ja Vehkalahdella oli siis sama hajonta, mutta on ehkä hyvä asia se, että se on nimenomaan tuo takimainen rasti, silloin siinä matkan varrella oleva hyvin samantyyppinen toinen rastipiste saattaisi periaatteessa hämätä. Saattaa olla toiveajattelua näin taitaville miehille, mutta joo, ja siinä on vielä sitten se tilanne, että kun sieltä niityltä lähdetään näille viimeisille hajonnoille, niin siinäkin näyttäisi olevan Vaajakoskella ja Vehkalahdella sama hajonta, eli Lauenstein ja Lakanen tulevat lopun näillä näkymin yhdessä ja nähdään kova loppukiiritaistelu sijasta 3. Eletään vaiheita, jolloin he voisivat tulla ja on mielenkiintoista nähdä se, onko Lauenstein edelleen vetojuhtana. Toistaiseksi kaikissa kuvauspisteissä järjestys on ollut se, että Lauenstein vetää ja Lakanen seuraa kuin hailaivaa. Lauensteinhan tähtää
Japanin MM-kisoihin on Sveitsin maajoukkuekalustoa ja todennäköisesti yksi tärkeä lenkki Sveitsin kovassa viestijoukkueessa siellä. Ero on tullut taas lisää. Ja sittenhän me voidaan odotella Björnsgaardia, mutta siihen on vielä matkaa. Ja nyt Lauenstein ja Lakanen. Kyllä. Ja olen aika varma, että tämä parivaljakko niin tulee lähituntumassa viimeiselle rastille asti. Hajonnat ovat samat. Tosin sitähän eivät nämä kilpailijat, Jonne ei tiedä sitä, että Lauensteinilla on samoja Nyt muuten Jonne menee vetämään rasteja, että siinä mielessä niin vaikka samoja rasteja juostaan, niin se tietoisuus, että hajontoja on ja voi olla epäilys, että kaveri menee eri rastille, niin se voi aiheuttaa tietysti myös ongelmia. ensimmäisen kerran ehkä todenteolla sillä kokeillaan keskinäistä fyysistä voimaa siinä rastilla, missä Antero seuraavan kerran on, sen jälkeen on tuo lyhyt terävä käveltävä nousu. Sieltä niityltä kun noustaan ja sitten heti siellä nousun päällä niin on hajonat ja vaativat rastipisteet. Et siinä tietysti kävellessä on hyvä lukea ja ennakoida, mitä mäen päällä pitäisi nähdä ja miten seuraava lippu pitää ottaa. Tämä ei ihan anna totuudenmukaista kuvaa tuosta maastopohjasta. Se on suoraan sanoen karmea, kun siinä olen juossut. Se on märkä, kuoppainen, risukkoinen, heinikkoinen, kaikkea mahdollista. Niin, hyppimistä tuo enemmän on kuin juoksemista ainakin meillä, kun siinä eilen yritettiin loikkia. Tai tunnustetaanko suoraan, että käveltiin? Käveltiin. Ja se syö lihaksia kyllä tuollainen maastopohja. Ja näillä paikkeilla varmasti Thierry on siellä tiheikkorastilla ja nyt vaan voidaan kuvitella, että seisoko hän siellä ja ihmettelee, että missä lippu on vai löytääkö hän sen suoraan. Siinä olisi tilaisuus vielä laittaa peli jännäksi. Keli on pysynyt kuivana. Sateet ovat kiertäneet Sippolan urheilukentän koko vuorokauden ajan. Muutama varoittava sadepisara on paikalle tullut, mutta erittäin mukavassa säässä on päästy Jukola juoksemaan. Tämän sään vaikutushan saattaa olla esimerkiksi näihin ihanneaikoihin joskus hyvin merkityksellinen. Joo, ja tämä maasto olisi ollut kyllä ehkä jopa turhankin vaativa näille kuntosuunnistajille, jos täällä olisi oikein kunnolla vettä tullut. Ja nyt odotetaan Sursoilta tänne niittyrastille. Ja tästä maaliin pitäisi kulua sitten enää ratamestarin arvion mukaan noin 12 minuuttia. Siinä välillä meillä on vielä yksi kuvausrasti sillä kumpareilla. Mutta tosiaan vielä pieni tällainen odotuksen poikainen tässä on, koska sieltä tiheikkorastilta tullaan ja jos tiheikössä tosiaan eksyt ja et oikein tiedä missä olet, niin siellä voi mennä enemmänkin aikaa sitten, kun tiedät, että vasemmalla kuin oikealle, ees vai taakse. Mutta ehkä se on nyt jonkinlaista toiveajattelua, että peli menisi jännäksi. Niinpä näyttää olevan. Eli Surso tulee ja tietenkin eihän sitä koskaan toivo, että suunnistaja pummaa, enkä sitä tietenkään Terollekaan toivo missään tapauksessa. Ja tässä kun nyt on runsaasti eri osuuksien kilpailijoita, niin tietysti vauhdista erottaa, mutta hyvä tuntomerkki on myös se, että näillä ankkureilla on nyt keltapohjainen numerolappu. Ja siinä nyt sitten tämä tiukka nousu, mikä heti tämän rastin jälkeen on, ja erittäin tiukkoja pisteitä
useampi hyvä lyhyt rastiväli. Melko laakea tuolla päällä, mutta jatkuvaa Eli pienmuotoa. siinä on juuri tämä hajontapari nytten ja sen jälkeen tullaan rastille 23 ja rastilla 24 meillä on kamera. Ja tässä nyt olisi ollut viimeinen ratkaisun paikka näillä hajonnoilla, eli Haldenilla ja Kalevan rastilla olisi tässäkin tilanteessa ollut eri hajonta. Mutta nyt tosiaan Tiere nousee jyrkkää kinkaamaan. Todennäköisesti kävelee siinä, ottaa muutaman askeleen, vetää happea keuhkoihin ja ennakoi, luo mielikuvaa ajatuksinsa, että mitä kohta pitäisi näkyä, kun mäen päälle noustaan. Ja sillä mielikuvalla sitten mennään kohti lippua. Mutta missään tapauksessa suunnistus ei lopu vielä tässä. Että monta kertaa Jukolassa on se ongelma, kun pitää olla riittävän iso ja laaja kilpailukeskus, niin saattaa olla sitten, että kilpailukeskuksen reunus on kilometri tyhjää kangasta tai muuta, mutta täällä suunnistetaan loppuun asti. Joo, tämä on erinomainen kilpailukeskus siinä mielessä juuri, että hyvä suunnistusmaasto alkaa välittömästi kilpailukeskuksesta. Ja studiossa on ilmeisesti vieraita, jotka osaavat kertoa, että vieläkö on jotakin yllätyksiä tarjolla tässä viestissä. No niin, täällä studiossa on Jukolan ratamestari Marko Uotila. Vieläkö tuo loppukilometrit, 3-4 viimeistä kilometriä, vieläkö siellä mitään yllätyksiä on tarjolla noin ratamestarin silmin? Tilanne näyttää tällä hetkellä selvältä, että taistelua käydään 3. sijasta ja sen jälkeisistä sijoista, mutta ykkös- ja kakkossijat ovat kyllä mielestäni selviä. Eli nuo ammattimiehet niin Kalevan rastissa kuin Haldenissa tuskin pummaavat näillä sinunkaan vaativilla rasteilla? No en usko, että enää tässä lopussa semmoisia pummeja pääsee tulemaan. Varsinkin kun nuo tiheikkörastit, joita tuossa äsken mentiin, tuntuivat tulleen selvitetyksi molempien joukkueiden osalta aika lailla sujuvasti. Kyllä joo, että nyt tullaan hyvä pohja se kalliomaasto ja näkyväisyys paranee ja niin siinä ei kyllä enää virheitä pääse tulemaan. Eli tuo välipätkä tuolla suunnilleen 11 kilometristä 12,5 olisi ehkä pitänyt sisällään joitakin yllätysmahdollisuuksia, mutta kärki selvitti ne hyvin. No kyllä joo, näin kävi ja sen verran selvät erot oli, että siinä ei enää päässyt mitään ratkaisuja kyllä sen jälkeen enää tekemään. No niin, ja näin jäämme odottelemaan, että pitääkö Marko Uotilan ennuste paikkaa sitä 3. sijasta eteenpäin enää sijalukuja ratkotaan. Ja 3. väliaikapaikalla on tapahtunut sen verran, että Bernd Björskård on leimannut Malungin 5. 10 ja 10 on eroa kärkeen ja sitten tulee tuo seuraava ryhmä, jossa edelleen 3 joukkuetta. Ravinen, Tampereen Pyrintö, Lapuan Virkeä ja siihen on liittynyt myös Turun metsänkävijöiden Morten Boström ja Leksandin Kalle Dalin. Eli tuo Lapuan ennuste 14 sijasta oli liian vaatimaton. Niin, tai taisi tulla pieni korjaus silloin sitä ennustetta 14-10 sijat ja nyt sija on 10, eli aika hyvä. Sieltä on 8 tällä hetkellä. Pitää paikkansa jo, että 10 oli siellä edellisellä. Ja 6. joukkue on aivan lipulla samassa letkassa. Kyllä. Tässä ollaan nyt tällä rastilla, johon siis odotellaan Tieriä. Ja tämän jälkeen sitten Tierillä on yksi vaativa lippu ennen viimeistä helpottavaa rastia. Ja Tieri tietää varmasti tilanteen, että johto on turvallinen ja ei varmasti tee virhettä. Tässä vaiheessa kuulutus kuuluu jo ja varmasti tunnelma nousee, tietää, että Jukolan viestin voitto on tulossa jälleen kerran. Wingstedt on pellolla. 3.38 on ero tällä hetkellä. Veikkaisinpa, että Kalevan rastin seurateltalla tällä hetkellä vedetään pitkää tikkua siitä, että kuka lukee Jukolan viestin sanoman tänä vuonna. Sieltä viimeinen vilkaisu ennen rastia karttaan joutuu lukemaan, näkee rastikumpareen ja nyt hän lukee jo seuraavaa rastiväliä. Tietää sitten, mihin leimauksen jälkeen pitää lähteä saman tien. Ja yksi rastiväli, yksi kivi
kivi ennen viimeistä rastia Tierellä jäljellä. Nyt on tunnelma varmasti paras mahdollinen. Ja siinä tämä rastiväli. Siinä polulle ja pieni kierto tuolta polun kautta ja sitten taitavasti vaan tuonne rinteeseen yläkautta, vasemman kautta. Tuolla on tollainen kallio nenä, jonka kautta sinne lipulle on hyvä tulla. Ja aivan tuon kiven pohjoispuolella yläpuolella on tuommoinen kalliokumpari, joka todennäköisesti näkyy. Se näkyy tuohon edelliselle nenälle hyvin kauas. Ja sen kun ennakoi kartasta, niin katse osaa sen suoraan hakea oikeasta suunnasta ja sen jälkeen leimaus ja kohti viimeistä rastia ja Jukolan voittoa. Eli 3,5 minuuttia ei tähän saa kulumaan, ellei Haaveria satu. Lauenstein. Ja missä on Jonne? Jonne? No siinä se on. Heti kohta mahtuu kuvaan. Ja nyt tosiaan näillä... Ari Saarivaara kannustaa siinä Jonnea. Ari juoksee Vaajakosken kolmosjoukkuessa tänään ja kuinkahan kauan oli seurannut tilannetta. Siinä oli ehkä Wingstedt mennyt hetki aikaisemmin ohitse ja Ari oli jäänyt seuraamaan, mikä on tilanne tässä. Aitio paikalla ja tosiaan nyt näillä veljeksillä on sama hajonta, eli he tulevat yhtä matkaa varmasti viimeiselle rastille asti ja sitten nähdään raju loppukirjataistelu, kumpi on kovempi, Lauenstein vai Jonne Lakanen? En oikein tunne Lauensteinin kirikykyä, vaikea sanoa, mutta uskoisin, että ei häntä ankkuriksi olisi laitettu, ellei vahvasta miehestä ole kysymys, mutta Jonnen tiedän kyllä, että on herkkä mies, että kun me nyt nostettiin ennen kilpailua suorisikeiksi Kalevan rasti, Halden, Kristiansand ja sitten neljänneksi ehkä Vaajakoski, niin ehkä nyt löysin Roponi terään peliin tässä. Senkin takia, että henkisesti ehkä aika raskas asetelma on ollut Lauensteinille vetää aika lailla koko ajan ja tunne, että ei tämä mies tästä mihinkään putoa. Mutta upea juoksu myös Vehkalahden Veikolta kokonaisuudessa, on se sitten sija 3 tai 4, niin joka tapauksessa tämä viime vuoden sija paranee ja tuntuu, että Vehkalahden Veikot tosiaan niin parantaa otettaa vuosi vuodelta. Kaikkinensa viime vuosina Jukola on kehittynyt siihen suuntaan, että voittaakseen ei ole yksinkertaisesti enää varaa virheitä tehdä, että Kalevan rastinkin suorituksesta on tänään hyvin vaikea löytää virheitä. Mikael Boström ei ollut osuutensa nopeimpia, mutta haastattelussa hän kertoi sen tulleen ihan puhtaasti fyysisellä erolla Jarkko Huovilaan verrattuna. Joo, ja kyllä nämä nykyiset huippujoukkueet, Halden, Kalevan rasti esimerkkinä panostavat erittäin paljon taitovalmennukseen ja suunnistusajattelun kehittämiseen. Et se on näiden kavereiden arkipäivää tämän fyysisen harjoittelun lisäksi. Tulos näkyy. Ja Emil Wingstedt, tämä hengitys kuuluu hänelle. 3.48. Se on se alkupään 3 minuutin virhe, niin se kulkee mukana. Se on raskas painolasti ja peli tavallaan ratkaisi sitten jo ensi kilometreillä. Ja nyt jo kuva hakeutuu maalipellolle. Kalevan rastin joukkue on varmasti kokoontunut jonnekin vastaanottamaan ankkuriaan. Ankkureiden viimeinen rasti on tuo kauimmaisin, eli minnekä tuo viitoitus päättyy tuolla ruudun oikeassa yläkulmassa. Siellä kivessä oleva rasti. Nyt tuli metsän puolella. Ja siellä reimaa Kalevan rastin Thierry Jourgeau. Taisi vielä kysäistä, että mikä tilanne siitä. Nyt tietää, että on ensimmäinen. 660 metriä on tuo loppusuoran pituus. Ja Jukolan viesti on ratkeamassa.
itse asiassa ratkesi noin tunti sitten. Thierry Jourgeau teki päällisin puolin virheetöntä työtä ja joukkueessa tänään Harri Romppanen, Mikael Boström, Tommi Tölkkö, Hannu Airila, Antti Harju, Simo Martomaa, Thierry Jourgeau. Täsmälleen sama joukkue kuin viime vuonna sillä poikkeuksella, että Samuli Launiainen oli viime vuonna joukkueessa ja nyt tänään tilalla Hannu Airila, joka vaihtoi täksi vuodeksi Keravan urheilijoista ja Airila on tällä hetkellä varmaan aika tyytyväinen, että tuli seuraa vaihdosta. Joo, ja upea saavutus nuorelle kaverille ja varmasti Samuli Launiainen on mukana tässä voitossa. Valitettava sairastuminen juuri Jukolan alla varmaan rassaa mieltä, mutta uskon, että hän on ikionnellinen. Airila 11-kertainen Suomen mestari, eli yksi suomalaisen suunnistuksen suuria lupauksia. Ja Launiainenhan sai Reimo Uljakselta yön yli hallussa pidettäväksi tuon Jukolan viestin sanoman, jonka siis Antero Viherkentä on tällä kertaa kirjoittanut. Ja en usko, että Samulilla on mitään sitä vastaan, että hän joutuu luovuttamaan sen juuri tälle porukalle. Ei varmasti. Ja nyt oikeastaan ainoa jännittävä vaihe tulee sanoman lukemiseen, eli kuka se lukee ja millä kielellä. Viime vuonnahan Simo Martomaa hoiti tämän asian. Kilpailujohtaja Vesa Vainio luovuttaa Jukolan viestin sanoman Thierry Jourgeaun käteen ja vielä maalileimauskin muistetaan tässä voiton tiimellyksessä. Kalevan Rasti, Joensuu. Melko harvinaista herkkua kuitenkin viime vuosilta, että otetaan 2 peräkkäistä voittoa. Urpo Väänänen, joukkueen taustavoimiin kuuluva henkilö, epäili, että Kalevan Rasti voiton myötä menettää motivaation ja otetaan Thierryn haastattelu tuoreena. Ja tässä on sitten ankkuriosuuden juoksija Thierry Jourgeau. Congratulations, you must be very, very happy to have made it again. Yeah, absolutely, but I must admit it was really surprised because we have different forking with Emil, and already on the second control I made a small mistake, and then I was thinking, I'm running for second place. Halden is 2 minutes in front or something. So even at the end I asked somebody and he said I was second. So I just tried to did any mistake to keep the second place, and I was really surprised when I punched last control as first. Yes, and you have a gap of 3 minutes. Yeah. So feeling was really difficult because terrain is really difficult, and I must say congratulations to Cosetter because I have not been running a lot of Jukola, but probably this one was most beautiful and most demanding. Okay, merci bien et un grand jour. Merci. No niin, se oli mielenkiintoinen haastattelu. Thierry Jourgeau teki virheen toisella rastilla, ei nähnyt Wingstedtia sen jälkeen ja juoksi sen jälkeen vain toisesta sijasta, varmisti sen ja oli vielä matkan varrella saanut joltakin rastimieheltä tai muulta edellisen osuuden suunnistajalta tiedon, että hän olisi toisena ja oli todella ällistynyt, kun saapui pellon reunaan ja käsitti, että Jukolan voitosta on kysymys. Ja Jourgeau antoi myös tunnustusta ratamestari Marko Uotilalle, että niistä Jukoloista, mitä hän on juossut, niin tämä oli ehdottomasti yksi parhaista, aivan ihanaa maastoa, sanoi Thierry Jourgeau. Ja siinä yleisöä tervehtii Emil Wingstedt Halden Eskoon. Ankkuri ja Halden ottaa tänään kakkossijan joukkueessa 3 suomalaista, eli kokoonpano järjestyksessä Pekka Itävuo, Jarkko Huovila, Øystein Christiansen, Ture Sandvik, Erik Axelsson, Mats Haldin, Emil Wingstedt. Ja jos on Airila tyytyväinen seurasiirtoonsa, niin sitä on varmasti myös mies nimeltä Pekka Itävuo. Kyllä varmasti, mutta tietysti Halden on voittanut niin paljon viime vuosina, että heille varmasti tämä hopea on pieni pettymys, vaikka upea saavutus onkin. Ja Tiiumilassa tuli vastaava asia viime vuonna Jukolassa kakkosia.
Mut toisaalta niin tämä nyt kasvattaa Haldenissakin nälkää taas tulevia koitoksia varten. Se on upeita, voittajat vaihtuu. Ja tuosta Itävuosta tulee mieleen, että hän syrjäytti joukkueesta Kjetil Björlund, Petter Thureseen, Haldenin ikonit noilta menestysvuosilta ja ilmeisesti joskus tuo sukupolvenvaihdos on pakko tehdä ja varmasti hyvä sauma oli se, kun nyt tuli uusi manageri Kari Arponen. Varmasti näin ja mä uskon, että Halden niin tulee vielä monta vuotta niin keikkumaan näillä sijoilla ja varmasti välillä myös voittamaan. Lauestein, missä Lakanen ei aivan tuntumalla, homma on selvä, ei mitään mahdollisuuksia. Elikkä ilman kaatumista homma vaikuttaa selvältä, 3-40 metriä on eroa tässä vaiheessa ja myös viime hetken sairasteluista kärsinyt Vehkalahden Veikot ottaa hienon kolmostilan. Heidän tavoitteensa unelmanaan oli tänään parantaa 5. sijaa viime vuodelta ja se onnistuu joukkueella Jarkko Liuha, Janne Wegman, Simon-Pekka Finkke, Jonne Lehto, Baptiste Rollier, Tero Föhr ja ankkurina sveitsiläinen Mark Lauenstein, eli 2 sveitsiläisjuoksijaa tässä joukkueessa. Ja sitten Terä viiltää 20 vuoden tauon jälkeen ja tänään Vaajakosken Terä 4. varamiehisellä siipirikolla joukkueella juoksujärjestyksessä Antti Anttonen, Timo Joensuu, Jani Lakanen, Jarmo Puttonen, Heikki Nousiainen, Jouni Kahelin ja Jonne Lakanen. Hieno joukkuesuoritus myös Vaajakosken pojilta ja uskon, että kevään vastoinkäymisten jälkeen, vaikka niin lähellä oltiinkin, niin 4. sijakin tänään tyydyttää. Täytyy sanoa, että tämä Vehkalahden suoritus, vaikka odotuksia olikin, niin pienoinen yllätys, hieno sellainen. Ja vähän niin kuin kotipitäjän pojat, niin upeaa, että 3. sija tuli nimenomaan Vehkalahden Veikoille. Ja vaikka joukkueessa kaksi sveitsiläistä mukana, niin Vehkalahdelle pitää aina mainita siitä, että heillä on hyvin paljon omia kasvattajia mukana joukkueessa. Toki siellä esimerkiksi Jarkko Liuha on itse asiassa Vaajakosken Terän kasvattaja. Ja Vehkalahden Veikon kasvattajia ovat muun muassa voittajajoukkueen Antti Harju ja Simo Martomaa. 6 minuuttia kertyi loppujen lopuksi eroa kärkeen tällä kaksikolla Vehkalahti-Vaajakoski. Ja alkaa olla se hetki, että kohta kuulemme Jukolan viestin sanomat. Tänne selostamomme eteen on kerääntynyt sanoma ja Thierry Sorjoux. From Hypones Claude, our national author Alexis Kivi is gazing proudly at this over 10,000 strong group of Orientals in Kimenal, Lascaux, who carry these words from the novel The Seven Brothers as their message. And thus, in a long line, a group of young and old set off to seek their way in the forest. At first, they took from the nearby areas, but then moved ever further afield. Meticulously, they determined their direction and continued their journey thither. Recalling Impivara, the Orientals ran on the hill of Pilkkakorpi and Onnenmäki, negotiating 7 other hills as well. From then, they ran down on the hill like weekend strolls, towards the goal visible in the far distance. The mountains echo, the forest filled with sound, a treasure, fleeting moment. Thus runs the verses by Zoyus, UC of Jukola. We rejoice over your journey with your thousands of foreign fellow athletes all around the world, and also wish to congratulate our 60 years old elder brother Tumila, which proved us a model in the early years of your own Jukola. Angela Noskowski, 19 June
2005. The Orientals of Jukola Viesti. Thank you. Jukolan Viestin sanoma 2005. Ylpeänä katselee kansalliskirjailijamme Aleksis Kivi pilven reunaltaan tätä yli 10 000 suunnistajien joukkoa Kymenlaakson maisemissa saatesanoinaan 7 veljeksessä. Ja nyt läksi joukko sekä nuoria että vanhoja pitkänä rivinä urkkimaan ympäri metsää. Ensin etsivät he lähimmiltä tienoilta, sitten siirtyivät kauemmaksi. Tarkasti merkitsivät he suunnan ja sitä kohti jatkoivat he retkensä taas. Impivaara mielessään kirmasivat suunnistajat Pilkkakorven ja Onnenmäkien rinteitä sekä 7 muullekin kukkulalle kiiveten. Siitä juoksivat he mäkeä alas, kun siivitetyt peikot. Kohti kaukana häämöttävää maalia. Vuoret raikaa, metsä kaikaa, hetki pyhä ja lyhykäinen. Siinä värssy Jukolan Jussin sepittämä riemuissaansa. Iloitsemme ja nautimme retkestämme yhdessä tuhansien ulkomaisten rastivieraittemme kanssa ja haluamme samalla onnitella 60-vuotiasta vanhempaa veljäämme Tiiu Miilaa, joka on ollut oppaanamme oman Jukolamme alkutaipaleilla. Anjalan koskella 19. kesäkuuta 2005 Jukolan Viestin suunnistajat. Näin olemme kuulleet Jukolan sanoman. Ja sopivasti kuviin Bernd Björskård ja tuo Malungin 5. 40 Matti Salmenkylän kirjoittaman Jukolan Viestin sanoman jälkeen, siis nyt ensimmäisen kerran Antero Viherkentän kynästä oli tuo sanoma ja sehän on aina suunnattu jollekin taholle ja tällä kertaa se oli Jukolan ruotsalaiselle isoveljelle Tiiu Miilalle suunnattu. Viestin lukivat ankkuri Thierry Georgiou ja toisen osuuden juoksija Mikael Boström. Malungin joukkue tänään Rob Walter, Steven Palmer, Staffan Eriksson, Anders Åkerman, Jimmy Birklin, Håkan Eriksson ja Bernd Björskård. Ehdottomasti Anders Åkerman osuutensa toiseksi nopein mies ja Jimmy Birklin osuutensa nopein. Malung oli joukkue, joka oli alussa hyvin mukana, mutta sitten tuli virheitä yön pitkillä osuuksilla, mutta sitten taas lopussa niin nousivat mukaan näille hyville sijoille, mutta voittoon ei ollut missään vaiheessa mahdollisuuksia. Malung otti tietynlaisen riskin, koska kaikki nuo 3 kovaa korttia oli asetettu viimeiselle 3 osuudelle ja varmasti oli tiedossa, että yöstä tulee vaikea tällä juoksujärjestyksellä. Rekisteri numero SJJ104, se on siirrettävä välittömästi ja vähän nopeammin. Eli SJJ104 siirrettävä välittömästi, mutta tässä on Tampereen Pyrintö loppusuoralla 6. joukkue. Ja Pyrintö, 7. joukkue Turun Metsänkävijät. Pyrintö ja Metsänkävijät. Eli Fadejev ja Boström selvittelevät välejään ja ehkä hieman yllättäen Fadejev vetää siinä pidemmän korren. Ja otetaan Pyrinnönkin kokoonpano, eli se oli siis joukkue numero 9, Elmeri Vähänen, Hannu Saarijärvi, Jarno Salmelin, Ilkka Leppävuori, Jouni Mähönen, Mihail Jedlitska ja Jevgeni Fadejev. Tume, Turun Metsäkävijät, Toni Louhisola, Harri Poutiainen, Manu Mutka, Martin Sirmais, Troy de Haas, Sami Hämälistö ja Morten Boström ja Lalle lisää haastatteluja. Tässä on siis vehkalainen Veikkojen ankkuri Mark Lauenstein vieressäni ja tässähän näimme todella kovan taistelun. Wir haben einen riesen Kampf gesehen. Wie war es da draußen? Es war intensiv und ein bisschen nervenzitternd und sehr taktisch. Wir sind zum Teil nicht immer voll gelaufen
Zum Teil bin ich weggelaufen und einen kleinen Fehler gemacht, dann ist Jonne wieder gekommen. Und dann bei den Routenbahnen haben wir uns ein bisschen zugeschaut. Und ich denke, ich hatte bessere Beine und Jonne mit seinem finnischen Know-how war ein sicherer Wert. Also ich denke, das war interessant. Es waren zwei verschiedene Läufer zusammen. Die zwei vorne, die waren zu weit weg. Ja, ich dachte es, dass vorne das gelaufen war. Ich habe gehört, ich war so etwa 1 Minute 30 hinter Halden einen Moment und ich denke, ich bin nicht ganz am Optimum gelaufen. Also ich denke nicht unbedingt, wäre es ein perfekter Lauf gewesen, hätte es noch spannend werden können. Aber ich denke, es war besser, sich auf den 3. Platz zu konzentrieren. Und jetzt bist du natürlich zufrieden. Ja, wir sind alle zufrieden in Weggeladen Veikot. Es ist eine tolle Leistung, aber ich denke, das entspricht unser Niveau jetzt. Wir sind ein sehr gutes Team, sehr ausgeglichen, sehr jung und motiviert. Und wir haben Spaß am OL und das ist, was wir heute gemacht haben. Wunderbar, gratuliere. Ja, danke. Näin siis ankkurijuoksija sanoo ensinnäkin, että tämä on osoitus siitä, millä tasolla Vehkalainen Veikot tällä hetkellä suunnistuksessa on. Nuori joukkue, joka pystyy tällaisiin saavutuksiin. Heidän mielestään on hauskaa ja miellyttävää. Hän tästä kilpailusta sanoi sen verran, että tämä oli hänen mielestään myöskin erittäin mielenkiintoinen kilpailu, koska siinä oli 2 erityyppistä juoksijaa vastakkain ja hän oletti, että Jonne olisi siinä kyllä tuntemalla nämä suomalaiset olosuhteet hiukan paremmin, että hän olisi ollut vahvempi, mutta sitten taas löytyi sitten juoksuvoimaa Markilta itseltään, joten siinä oikeastaan pähkinänkuoressa hänen kommenttinsa. Kalle Dalinille on loppu ollut ankara, 10 tilalta tulee nyt hieman pudotusta 16 tänään Leksandin joukkueella. Niin, täällä on sitten 4. sijoittunut Vaajakosken Terä ja Jonne Lakanen, niin 4. sija 60 kärjestä. Itse et ollut ollenkaan tyytyväinen, kun tulit maaliin. Ei voi olla tyytyväinen, kun oli niin vaikea päivä, että olisi toivonut paljon parempaa fyysistä virettä tänään, mutta näillä oli pakko mennä ja sveitsiläinen aina välillä piti vauhtia, mutta niin vaikeilla alueilla sitten mun sujuvuus oli parempaa tänään, että niillä sai aina otettua kiinni ja välillä vähän karkukin päästyä. Että siinä mielessä oli jännää taistelua, mutta loppukirjaa ei päässyt oikein kokeilemaan. Poika karkasi vähän aikaisemmin karkuun. Ja kun fyysinen vire ei ollut ihan paras mahdollinen, niin sitten se ratakaan ei tuntunut ihan parhaalta mahdolliselta tälle päivälle. Joo, no olisin toivonut vähän enemmänkin sellaisia vaativia lyhyitä välejä ja tällaista, mutta niin, tänään oli aika raskas pohja ja pitkiä sellaisia mitään sanomattomia väliä voisi sanoa, että ei ollut paljon suunnistettavaa, mutta kovaa hommaahan se kumminkin on ja niin sielläkin pitää mennä sujuvasti, että ei sitä voi syyttää ratamestaria näissä hommissa. Olitte viestin johdossa siinä vaiheessa, kun isoveli kävi juoksemassa 3. osuutta ja sen jälkeen koko ajan tuossa kärkitaistelussa. Pasi Ikonen oli joukkueesta tänään poissa. Mitä se olisi muuttanut tilannetta, jos maailmanmestari Ikonen olisi ollut mukana? No Pasi olisi omalla olemuksellaan varmaan tuonut hirveästi lisää henkeä porukkaan, mutta niin, toisaalta me saatiin jälkeen älyttömän hyvä joukkue joka tapauksessa, eikä se meitä niin harmittanut ja häirinnyt, että tiedettiin, että voidaan taistella voitosta. Mutta niin, kyllä harmittaa Pasin tilanne ihan henkilökohtaisesti, niin hän olisi varmaan halunnut hirveästi olla mukana tässä joukkueessa tänään. Sinun oma tehtäväsi, jos Pasi olisi ollut joukkueessa, niin olisiko se ollut kuitenkin ankkurihomma? Kyllä olisi ollut, mutta varmasti olisi silloin päässyt karussa matkaan. Selvä, ehkä sitten ensi vuonna. Kyllä, näin tehdään. Tästä menemme eteenpäin ja mainos katkolle. Tervetuloa takaisin Sippulaan ja täällä on oikeastaan Simpsion mies eli Lapuan mies Juha Sorvisto erittäin väsyneenä. Tuossa matkalla oli jo luvassa parempaakin, olit 10 joukossa ja hyvin kiinni siinä 10 sijoituksessa, mutta sitten lopussa taisi tulla väsy, niin kuin ilmeistäkin voi päätellä. Joo, suolot loppu siinä 2-3 kilsaa ennen maalia. Rupesi pohkeet kramppailemaan ja jouduin päästä eka sen letkan, missä oli Karsteni Buström ja sitten Fadejev. Ajattelin, että no ei tässä mitään tulla rauhassa maaliin, mutta otin kuitenkin hermopummit sitten toiseksi viimeiselle, jossa iso letka meni kokonaan ohi. Ja
jouduin sitten tyytymään ihan katselemaan, että kuinka pojat napsii sieltä edestä. Tämän yön aikana on puhuttu siitä, kuinka meno on välillä kylmää, mutta silloin kun siellä oli 2 kovaa maratonaria, eli Karsten Jörgensen ja Morten Boström, niin 20-vuotiaalle veijarille sinulle, oliko meno todella kylmää? Kyllähän välissä pidettiin ihan vauhtia, mutta meno ei ollut mitenkään liian kovaa. Että yllättävän hyvinkin jaksoja. Sitten kun vielä jakso ottaa alkumatkasta tarkasti rastit, niin monta kertaa pääsi kuittailemaan Karsten ja rasteille. Viime vuonna sijoitus 42, tänään 17. Tyydyttääkö sija? No kyllähän se tyydyttää. Toki tuossa olisi ollut nyt monta sijaa parempaakin. Tai sinne 10 joukkoon mahikset, mutta ollaan me joukkoina tyytyväisiä, että semmoinen epävirallinen tavoite oli palkinnoille. Että se toteutui. Ensi vuonna sinullakin on ikää lisää jo niin paljon, että on 21 vuotta mittarissa, kun Jukolan Viestiä juostaa. Mikä silloin on tavoitteena? Kyllä tästä lähdetään parantaa, että joskus olisi sitten se 10 joukko. Selvä, onnea matkaan. Kiitos. Tästä eteenpäin selostamoon Hannu Varkoja ja Pekka Nikolainen. No niin, yhteenvetoa tuloksista ja ennen kuin menemme tuloksiin, niin tärkeä tieto. Joukkue numero 9 Tampereen Pyrintö on hylätty. Ankkuriosuudella väärä leima toiselta rastilta. Siinä on useita erittäin lähekkäisiä rastelta ja Fadejevin Emit on käynyt väärällä leimasimella. Tässä 9 parasta: Kalevan rasti, Halden Esko, Vehkalahden Veikot, Vaajakosken Terä, Malungs UK, Skogsmorrarna, Turun Metsänkävijät, UK Ravinen, Farum Tiisvilde UK, Paimion rasti ja 10. vielä Angelniemen Ankkuri. Nostan Pekka esille Farum Tiisvilden 8. sijan. Joo, aivan mahtava tanskalaissuoritus ja ehkä toinen yllättäjä oli tämä UK Ravinen. Pitkä menestyksessä historia seuralla, mutta ei viime vuosina näin hyviä suorituksia. Ehkä siinä 2 suurinta yllättäjää kymppisakissa. Ja maalissa tähän mennessä myös Stura Tuna, Delta, ja mainittakoon, että Valentin Novikov, Deltan ankkuri, on tällä hetkellä nopein ankkuri. Christian Sand veti viimeiset osuudet aivan kärjen vauhtia, mutta se riitti tänään vain 13. sijaan. Hiisirasti, Leeksan Suukoo, Lapuan Virkiä ei sittenkään pysynyt 14 joukossa. Sorvisto simppasi lopussa. Haakaspoikkarna, MS Parma, IFK Lidingö, Ikaalisten nouseva voima ja Bekkelagets, Esko ja Björn Wallstad 6 minuuttia nopeimmille, eli ei iso B-kään huonossa kunnossa ole, vaikka virallisesti ura on lopetettu. Siinä on Sippu Jukola vuonna 2005, 21 parasta joukkuetta on saatu maaliin ja 22. on Rasti Kurikka, 23 minuuttia kärjestä. Ja me siirrymme, kiitän Pekka sinua tässä vaiheessa kommenteista ja tapaamme hetken kuluttua vielä tuolla Jarin studiossa. Kiitoksia Hannu itsellesi ja muistetaan, että Jukolan Viestihän täällä jatkuu vielä tuntikaupalla iltapäivään asti. Aletaan vetää viimeisiä yhteen tässä. Joka tapauksessa Sippu Jukola on saatu kärjen osalta maaliin. Paljon on juoksijoita vielä tuolla matkalla. Vesa Vainio, kilpailujohtaja. Mitä jäi käteen? Ainakin henkilökohtaisesti jäi todella hieno kokemus sekä Venlojen että Jukolan Viestin osalta. Ja mä luulen, että se sama kokemus jäi meidän toimitsijaorganisaatiolle, mutta varmasti toivottavasti myös niille 10 000 vieraille, joita meillä täällä Anjalankoskella oli Sippu Jukolassa. Onko joku taho, jota erityisesti haluaisit kiittää, vai onko se yleensä tämä koko joukko, joka oli tämän koko hienon tapahtuman takana? No jos tietysti joku joukko pitää nostaa, niin mä nostaisin nämä lähes 1700 vapaaehtoista talkoolaista, jotka tapahtumassa oli mukana. Ja tietysti kaikki ne osapuolet, yhteistoimintapuolia on 10, joita pitäisi kiittää. Ja kiitetään heitä kaikkia yhdellä kertaa, että ilman näitä osatekijöitä niin tämän kilpailun läpivienti olisi ollut täysin mahdotonta. Sujuiko kaikki sillä tavalla, kun olitte etukäteen suunnitellut, vai tuliko illan ja yön aikana mitään suuria yllätyksiä? No mitään suuria yllätyksiä ei päässyt tulemaan. Aika pitkälti päästiin suunnitelmien mukaan menemään. Tietysti sellaista normaalin pielenkylän elämää, jossain välillä sähköt katkeaa ja jossain vesi
on muutaman minuutin poikki, mutta kaikista näistä selvittiin kuitenkin mun mielestä erittäin hyvillä arvosanoilla ja toivottavasti myös kaikilla muilla oli se kuva, että ne palvelut, mitä me yritettiin niin kilpailijoille kuin katsojille tarjota, niin saatiin täytettyä täysmääräisesti. Uskon, että täältä on välitetty Anjaankoskesta hyvin positiivinen kuva myös kotikatsomoihin TV-välityksellä, kun tätä Sippu Jukolaa 57. Jukolaa täällä on vietetty. Raimo Honkanen, Salon Jukola järjestelytoimikunnan puheenjohtaja, ensi vuoden isäntänä. Onko nyt kovasti paineita, kun täällä Sippu Jukola näin hyvin onnistuttiin läpiviemään Salon Jukolan toteuttamiseen? No, ainahan paineita on siinä mielessä, että jokainen järjestäjä pyrkii järjestämään Jukolan tasoisen kilpailun mahdollisimman hyvin ja nyt on pitkä putki myös tämä mukaan lukien hyvin järjestettyjä kilpailuja ja me totta kai lähdemme siitä, että samaa tasoa jatkamme ja niiltä osin kun kehitettävää löytyy, niin otamme ne huomioon ja pyrimme aina viemään asiaa eteenpäin ja parempaa kilpailua järjestämään. Minkälainen potku, ehkä positiivisessa mielessä tietenkin potku, on se, että ensi vuoden yksi isäntäseura Angelniemen Ankkuri komeasti päätyy 10. tilalle tässä tämän päivän Jukolan viestissä? Joo, se on hieno asia. Mehän silloin yöllä kahden maissa, kun oli se haastattelu, niin olimme silloin muistaakseni 11 ja nyt sama taso pidettiin ja tämä on Ankkurille hyvä nousu. Ankkuri on pitkään tehnyt työtä ja jossain vaiheessa oli tavoitteena, että 2005 mennessä ollaan ihan kärkipaikalla. Ja nyt ollaan hyvin lähellä jo tätä tasoa, että Tiiumilassa myös tuli hyvä sijoitus. Niin nyt on ihan hyvässä hoidossa myös tämä kilpailupuoli. No se on varma asia. 10. sija Jukolassa on aivan upea saavutus ja tässä kohtaa täytyy Vesa Vainiolle sanoa, että vaikka ehkä Vesan pelkästään ansiota tietysti olekaan, mutta kyllä upeasti juoksivat Vehkalahden pojat, että Kymenlaakso menestyi täällä kotikisoissaan, niin se on hieno saavutus, vai mitä olet Vesa mieltä? Totta kai se lämmittää sydäntä, että oman kylän, naapurikylän miehet niin kuin pärjää ja kyllä mä omissa veikkailuissa lähes jokaisessa Vehkalahden veikkoja nostin esille, että kyllä sen verran tietysti tunnen heitä ja tiedän heidän taustojaan ja tiesin, että pojat on kaikki kunnossa. Ja yhtään väheksymättä tässä nyt Kalevan Rastin voittaa tai Haldenin hopeatilaa tässä viestissä, mutta Vehkalahden veikot tekee kovaa tuloa kohti kansallista ja kansainvälistäkin kärkeä. Tässä yhteydessä haluan kiittää niin Vesa Vainiota hyvästä yhteistyöstä näin tämän meidän tuotantotiimin puolesta tietysti, että ollaan saatu täällä huseerata koko yön ajan melkein miten ollaan haluttu ja kilpailujohtajakin on tullut juoksutettua aina hikipäissä saakka tässä tämän tapahtuman merkeissä ja onnea ja menestystä sitten Raimo Honkaselle sinne oman organisaation puitteisiin. Siellä me varmasti sitten tavataan, jos ei näissä merkeissä, niin varmaan juoksennellaan sitten esimerkiksi Salon Jukolaa sitten vaikka tällä tuotantotiimillä. Joo, kiitokset. Kyllä varmasti tavataan ja haluan kiittää Vesa Vainiota tässä vielä hyvästä yhteistyötä. Meillähän on hyvä perinne Jukolan viesteissä se, että olemme edellisten järjestäjien kanssa hyvässä yhteistyössä, saamme heitä vinkkejä, saamme tietoa, kokemuksen vaihtoa. Meillä on aika pitkä projekti, jolla me olemme Asikkalan Jukolasta lähtien jo olleet mukana saamassa tätä välitettävää tietoa, että kyllä meillä kaikki se tieto on tällä hetkellä mitä me tarvitsemme ja erityisesti Sippu Jukola on ollut erittäin hyvä tiedonantaja meille ja yhteistyökumppani. No niin, näihin sanoihin on mukava tämä sessio tässä kohtaa päättää ja me siirrymme katsomaan pieneksi hetkeksi noita voittajajoukkueiden hidastuksia. No niin, näin alkaa Sippu Jukola olla viimeisiä henkäisyjä vaille valmis. Odotellaan vielä tuolta Viitasen Matti ja Lalle Bruberi tänne myöskin lauteille paikan päälle, koska koko tämä meidän Venlojen viestin ja Jukolan viestin ajan hereillä pysytellyt joukko haluaa kiittää vielä teitä arvoisat katsojat siellä kotikatsomassa. Tulkaa Lalle ja Matti reilusti tänne vaan jakkaroille istumaan, niin saadaan teidät kaikki vielä kuviin tässä. Niin
kotikatsomokin näkee, että minkä näköisiä körrejä täällä on sekä Venlojen viesti että Jukolan viesti ajan valvonut. Hyvät herrat, aloitetaan tuolta Pekasta, että mitä jäi mieliin? No joo, mieleen jäi tietysti Kalevan Rastin voitto ja siinä tietysti upea kisa kaiken kaikkiaan. Palautteet, mitä on kuullut, olleet erittäin positiivisia. Maasto hieno, kartta hyvä, keli hyvä. Eli jälleen kerran upea Jukola kerta kaikkiaan. No niin, Hannu Varkoi, sinä olet tuolla selostamossa istunut sekä Reeta Marin että tuon Pekan kanssa. Kuinka sitä kestää? No kyllä Reetan kanssa varsinkin oli tosi mukavaa ja kyllä sen sitten kun harjoittelee, niin menee se sitten vaikka Pekankin kanssa. Joo, joka tapauksessa Hannu, upeata työtä koko vuorokaudelle, et jaksanut siellä melkein tarinoida. Lalle ja Matti on sitten tuolla Puomilla viihtynyt. Paleliko Lalle yön aikaan? Ei ollenkaan. Todella siellä oli hyvä olla, kaikin puolin. Oli komea kesäyö ja kuivaakin oli. Kyllä, sille annamme arvoa, että järjestäjille kiitos. Joo, ja Lalle, kiitos sulle niistä upeista saksankielisistä haastattelusta tuolla. Niitä on aina yhtä mukava kuunnella. Kiitos. No niin, ja sitten Matti, sä oot vähän niin kuin meidän pomo tässä, että sua ehkä joutuu ajaa. Joo, selvä, että tästä ei saa palkankorotusta, vaikka kehu sua. Mites Matti nyt on mennyt? Erittäin hyvin, kiitos. Hyvin paljon samaa käsikirjoitusta kuin viime vuonna ja näyttää tämän säänkin puolesta olevan, koska viime vuonna kun lopeteltiin lähetystä, niin alkoi sataa. Nyt näyttää siltä, että kohta alkaa sataa, mutta yö on sujunut tosi hienosti. Ja oikeastaan se mikä on jäänyt niin kuin parhaiten mieleen, niin toi voiton uusiminen on erittäin vaikeaa Jukolan viestissä. Se on myös erittäin harvinaista. Siihen ei ole pystynyt kovin moni joukkue. Ja suomalaisjoukkueesta, niin kuin tuossa kaivoin, niin edellinen suomalaisjoukkue, joka on pystynyt uusimaan voittonsa, on Asikkalan Raikas Halikko Mäntsälä, eli 67-68, niin harvinaista herkkua. Kalevan Rasti teki erittäin ison työn tänään. Suomalaista suunnistushistorian. Masan tilastot ei petä koskaan. Pettäne. Ja Lalle. Niin, mä haluaisin vielä sanoa yhden asian, nimittäin mehän puhuimme siellä aika monen kanssa muutenkin kuin ne, jotka tulivat näihin lähetyksiin. Ja siinä oli ihan samat terveiset, mitä kuulimme, että kaikki kehuivat, että oli kiva suunnistaa, oli sopivan vaikeata. Nyt loppupäässä jotkut sanovat, että urat meni aika syviksi, että melkein polvia myöten oltiin, jos oli kosteita paikkoja, mutta muuten kehuttiin todella. Jos sen verran saa lisätä, taisi olla Kärkkäisen OP, joka oli erityisesti sitä mieltä, että upposi aika syvälle, mutta OPlla on vähän omasta takaa sitä painolastia. Joo, no sitten tämä ymmärretään, että OP on uponnut, mutta me yritetään tässä kohtaa nyt lopetella. Väsynyt, mutta onnellinen OP tekee asfaltillakin pahempaa jälkeen kuin normaalit nastarenkaat. Väsynyt, mutta onnellinen tuotantotiimi kiittää teitä, hyvä yleisö siellä kotikatsomoissa. Ensi vuonna tämä joukko on Salo-Jukolassa mukana. Jos ei ole TV-tuotantotiimissä, niin sitten me juostaan kilpaa, paitsi minä. Mä oon nimittäin päättänyt ryhtyä suunnistusjoukkojen manageriksi. Hei sinne kotisohville ja tämä joukko häipyy sitten väsyneenä ehkä päiväunille. Heippa!